Ruku, kesäretki Venäjää vastaan 1915 yksi. Hyökkäyksellä, johon kenraali von Konrad tammikuussa päätti ryhtyä, ei ollut minkäänlaista menestystä. Ensi rynnäköllä oli koko Karpaattien selänteellä päästy etenemään, mutta sitten seurasi seisahdus. Venäläinen ryhtyi vastahyökkäyksensä ja pani Itävalta-Unkarin armeijan sangen ahtaalle, ainoastaan kenraali von Linsingenin johtama urhoollinen eteläarmeija tunkeutui yhä kauemmaksi. Ilman näitä saksalaisia joukkoja asemaa olisi ollut mahdoton pelastaa. Sotanäyttämön vaikeudet olivat talvella valtavat. Ne vaativat suunnattomia ponnistuksia joukoilta, jotka saivatkin aikaan ihmeitä. Pakkasvammain aiheuttama miesten poisto rintamasta oli suuri. Przemyslia ei voitu pelastaa, se kukistui maaliskuun kymmenentenä. Hyökkäykset Veikselin itäpuolista saksalaista maata vastaan talttuivat huhtikuun alussa, ja suuri ruhtinas jatkoi sen sijaan hyökkäyksiään Itävalta-Unkarin armeijaa vastaan nimenomaisena päämääränään Marssia-Karpaattien poikki alas Unkariin, ja siten lyödä maahan Itävalta-Unkari. Tesenissä majaileva ylikomento piti kaksoismonarkian sotilaallista asemaa huhtikuussa ylenmäärin arveluttavana. Italian suhtautuminen oli käynyt yhä epäilyttävämmäksi. Se oli hylännyt kaikki Itävalta-Unkarin pitkälle menevät myönnytykset, joita minäkin olin kenraali von Konradille puoltanut, ja oli kokonaan joutunut ententen verkkoihin. Tämä tarvitsi ylivoimastaan huolimatta uusia apuvoimia voidakseen meidät kukistaa. Yhä varmempana asiana oli otettava lukuun, että Italiakin sekaantuisi sotaan vihollisen amme. Itävalta-Unkari huomasi välttämättömäksi melkoisesti vahvistaa joukkojaan Italian rajalla, Serbiankin armeija näytti taas vaativan entistä enemmän huomiota. Venäjän hyökkäyksen täytyi kohdata Itävalta-Unkarin armeijaa sitä kipeämmin, kuta enemmän sen täytyi muita rintamia varten heikontaa mieslukuaan Unkarissa ja Galitsiassa. Tesenissä mieliala yhä enemmän lannistui. Itävalta-Unkarin yhdyssideupseeri esitti meille kenraali von Konradin käskystä aseman ylen vakavaksi. Tämä pitikin paikkansa sen mukaan, mitä minä tiesin Itävalta-Unkarin armeijasta. Nämä vakavat lausunnot ja oman käsityksemme ilmoitimme edelleen ylimmälle armeijan johdolle. Huhtikuun keskivälissä asema Karpaateilla kävi yhä jännitetymmäksi. Kenraali Boroevisin armeija työnnettiin takaisin vuoriselän tee yli, jota vastoin kauempana idässä saksalainen eteläarmeija piti puoliaan. Nyt oli tullut se hetki, jolloin ehdottomasti täytyi auttaa. Lähetimme yhdeksännen armeijan luona varalla olevan 25. reservidivisionan rautateitse matkaan. Se saapui perille siksi ajoissa, että juuri ja juuri saattoi torjua pahimman onnettomuuden ilmoitimme ylimmälle armeijan johdolle, mihin toimiin olimme ryhtyneet. Se hyväksyi kantamme. Se muodosti Beskidien armeijaosaston nimittäin sen päälliköksi kenraali von der Marvitsin, joka tähän saakka oli meidän luonamme johtanut 38. reserviosastoa. Itäisen rintaman ylipäällikkö antoi lisäksi vielä neljännen ja erään uuden divisionan Karpaattien rintaman vahvistukseksi sikäläinen tilanne pysyi kuitenkin vakavana. Samaan aikaan piti meidän lähettää apujoukkoja Serbian rintamalle. Ne tukivat myöhemmin kenraali von Linsingin ja hänen toukokuussa ryhtyessään hyökkäämään. Saksan ylin armeijan johto päätti nyt pyrkiä ratkaisevaan voittoon Venäjästä. Suunnitelma oli suuripiirteinen, päätös heikontaa lännessä voimia siellä vallitsevasta jännityksestä huolimatta osoitti rohkeata päättäväisyyttä. Marraskuun taistelujen jälkeen Ypernin seuduilla oli kamppailu koko länsirintamalla kehittynyt ampumahautasodaksi. Etenemisen keskeytys Ranskassa oikean sivustan takaisin kaartaminen syyskuussa ja Flanderin taistelujen pienet tulokset olivat tehneet lännen armeijain mielialaan kovin painostavan vaikutuksen, jota ampumatarpeiden puute vielä lisäsi. Kolmannen armeijaosaston hyökkäys ansiokkaan ja etevän komentavan kenraalinsa von Losauin johdolla Soisponsin luona tammikuussa oli vaikuttanut erinomaisen elähyttävästi ja hyökkäys, jonka saksilaiset pian sen jälkeen olivat tehneet Kraunen luona, oli johtanut oivalliseen menestykseen. Raskain taisteluin oli vihdoin onnistuttu tehdä tyhjäksi suurisuuntainen murtoyritys, jonka ranskalaiset helmikuussa ja maaliskuussa tekivät Champagnessa. Ententen puolella liittyivät toiveet edelleenkin Venäjään. Englannissa Kitchenerin armeijat vielä olivat muodostumassa, ne olivat etevän järjestävän kyvyn suuri luoma. 32 divisioonasta saattoivat ensimmäiset 12. toukokuussa olla valmiina. Ententen teollisuuden kiinnittämistä sotatarpeiden valmistukseen laajennettiin. Yhdysvallatkin esiintyivät sen hankkijoina. Vaikka meidän aluksi onnistuikin taloudellisilla toimenpiteillä vaikeuttaa sotatarpeiden vientiä Amerikasta, ei tämä kuitenkaan saattanut jatkua ajan pitkään. Raskaassa taistelussamme emme muuta voineet kuin pitää tätä Yhdysvaltain menettelyä vihollistemme yksipuolisena suosimisena, tämän menettelyn täytyi meissä synnyttää syvää katkeruutta. Oli odotettavissa, että Saksan hyökkäys Venäjää vastaan saisi vihollisen länsirintamalla tekemään kevennyshyökkäyksiä. Toukokuun jännitetyt ja monivaaraiset taistelut Labasseen ja Arrasin luona osoittavat, minkä vastuun ydinarmeijan johto otti niskoilleen, kun se idässä uskalsi ryhtyä ratkaisevaan taisteluun oli muodostettava uusi 11 armeijajoukoista, jotka enimmäkseen olivat länsirintamalta, ja kenraali von Mackensen sai käskyn hyökätä sillä toukokuun alussa Länsi-Galitsiassa niiden venäläisten kylkeen, jotka karpaateilla kuolemaa halveksien rynnistivät eteenpäin, ja lyödä heidät. Hän oli suuripiirteinen, ylevä mies ja loistava sotilas, jonka mainetyöt elävät ikuisesti historiassa. Hänen yleisesikuntansa päälliköksi nimitettiin Eversti von Siegt, joka siihen saakka oli ollut kenraali von Losauin esikunnan päällikkö, terävän älynsä ja selvän täsmällisyytensä kautta hän oli sodan huomattavimpia ilmiöitä. Yhdeksännen armeijan johdon vastaan otti kenraalisotamarsalka Bayerin prinssi Leopold, joka täydellä syyllä oli saanut tämän korkeimman sotilasarvon. Auliisti hän alistui virka-arvon puolesta melkoista nuoremman kenraalisotamarsalkka von Hindenburgin johdonalaisuuteen. Itäisen rintaman ylipäällikköä käskettiin rintamallaan panemaan toimeen mielenosoitus sotatoimia sitoakseen vihollisen voimia. Ruku kesäretki Venäjää vastaan 1915-2. Yhdeksäs armeija oli viettänyt levon aikoja. Maaliskuun alussa se luuli voivansa saavuttaa menestystä Piritsan pohjoispuolella ja teki monenlaisten kahnausten haitatessa paikallisia hyökkäyksiä, pian sen kuitenkin täytyi niistä luopua. Ylimmän armeijan johdon ohjeiden mukaan sen piti nyt tehdä hyökkäys Kirnievitsen luona. Olimme saaneet kaasua ja luulimme sitä käyttämällä saavamme suuren taktillisen menestyksen venäläisten varustukset kaasuja vastaan, kun olivat vielä keskeneräiset. Saatoimme lisäksi toivoa, että kymmenes armeija Suvalkin itäpuolella hyökkäyksellä voisi saavuttaa paikallisia etuja. Annettiin sen mukaiset käskyt. Yhdeksännen armeijan kaasuhyökkäys, joka tapahtui toukokuun toisena, ei onnistunut. Tuuli oli suotuisa, mutta joukkojen johto ei ollut oikea. Kaasu kulki, kuten oli tarkoitettukin, mutta joukot luulivat, ettei vihollinen enää saisi osoittaa elonmerkkejä kun se kuitenkin paikoitellen yhä ampui eikä omakaan tykistä tahtonut ruveta tehoamaan, niin ei jalkaväki hyökännyt. Se otaksui, ettei kaasu ollutkaan vaikuttanut. Yhdeksännellä armeijalla oli kaasun käytössä huono onni. Kun se myöhemmin ei enää tämän suuren tilanteen kehyksissä, samalla paikalla uudisti kaasuhyökkäyksen, kääntyikin tuuli. Riveistämme poistui kovin paljon kaasusairaita kaasu ei joukoissa saavuttanut suosiota. Laitosten paikoilleen asettaminen kesti liian kauan ja tuulen odotteleminen juoksuhaudoissa täysin kaasusäiliöin oli upseereille ja sotamiehille vastenmielistä. Kymmenennen armeijan hyökkäyksellä Suvalkin luona oli taktillista menestystä. Hyödyttivätkö nämä hyökkäykset todella suurta sotatointa, sitä en tiedä, mutta kun ne olivat taktillisesti oikeat, näyttivät ne oikeutetuilta tehokkaammin olisi kenraali von Mackensenin yritystä voitu tukea, jos olisimme itse päässeet vapaasti liikkumaan vihollista vastaan. Tämä oli mahdotonta yhdeksännen armeijan, Galvitsin armeijaosan ja kymmenennen armeijan rintamilla, ainoastaan Niemenin pohjoispuolella Liettuaan ja Kuurinmaalle käsin se kävi päinsä. Olimme maaliskuun lopulla ja huhtikuun alussa saaneet lännestä kolmannen ja bayerilaisen ratsuväkidivisionan ja purkaneet ne kumbinnenin luona junasta, koska kymmenennen armeijan vasen siipi yhä vielä oli melkoisen heikko. Näiden molempain divisionain ja kuudennen ratsuväkidivisionan, joka jo oli Bregelin pohjoispuolella, piti huhtikuun lopulla ratsastaa Liettuaan ja Kuulinmaalle. 6., 36. ja 78. reservidivisioonan tukemina. Ratsuväkidivisioonat oli tätä sotaretkeä varten sangen huolellisesti varustettu. Johto uskottiin täällä kenraali von Lauensteinille. Huhtikuun 27. alkoi Liettuan ja maan retki. Itäisen rintaman ylipäällikön määräämistä rintamaan sijoitusasemista kenraali von Lauenstein lähti liikkeelle Saulenen ja kohti kolmessa kolonnassa. Oikeanpuolinen Bayerilainen ja kolmas ratsuväkidivisioona ja 36. reservidivisioona Jurborgin kautta. Keskimmäinen 78. reservidivisioona Taurokenin suurta viertotietä. Vasemmanpuolinen 6. ratsuväkidivisioona ja 6. reservidivisioona Memelin seuduilta. Jo 27. päivän illalla 3. ratsuväkidivisioona oli heti Taurokenin, Kiermyn viertotien kaakkoispuolella lähellä Skaudvillea, kun taas Bayerilainen ratsuväkidivisioona oli ratsastanut Rossien ja kohti. 6. ratsuväkidivisioonan täytyi heti rajan itäpuolella tuimasti taistella, eikä se 27 päivänä päässyt kovinkaan kauas. Vihollinen, jonka päävoimat maaliskuun lopulta saakka olivat olleet liikkumatta paikallaan Taurokenin koillispuolella, väisti kielmyä kohti ja pääsi pakoon, kun kolmas ratsuväkidivisioona ei käynytkään kimppuun. Huhtikuun 28. päivänä Bayerilainen ja kolmas ratsuväkidivisioona olivat kielmyn seudulla ja idempänä ja kuudes. Vornissa. Kahdessa päivässä oli edetty 75 kilometriä. 29. päivänä ratsuväkidivisionat lähestyivät Saulenenia ja kurstsania. 30. päivänä Saulen vallattiin, kun venäläiset ensin olivat sytyttäneet sen palamaan. 6. ja kolmas ratsuväkidivisiona jatkoivat etenemistään mitauta kohti, jonka edustalle 6. ratsuväkidivisiona saapui toukokuun kolmas päivänä. Se ei täällä enää voinut murtaa vihollisen vastarintaa ja jäi aluksi Mitaun lounaispuolelle. Myöhemmin se Mitaun Moseikin rataa pitkin väisti Vindaun taa. Kolmas ratsuväkidivisioona seisautettiin piankin ja vietiin Bayerilaisen divisioonan perässä. Molemmat retkeilivät nyt Saulenenista Beissakolan kautta kaakkoiseen suuntaan Keidania kohti. Siellä vihollisen vastarinta kuitenkin vahvistui. Eteenpäin ponnistavan vihollisen edestä ne nyt peräytyivät hitaasti kielmyn suuntaan Dubissan taa. Jalkaväkidivisioonat saattoivat ylpeillä erinomaisista marssisaavutuksista. 36. reservidivisioona lähetettiin aliselle Dubissalle suojaksi kounoa vastaan, kun taas 78. ja 6. reservidivisioona Shaulenenin luona yhtyivät. Rohkean yrityksen tarkoitus oli voitettu. Venäläinen vahvistui ilmeisesti. Nyt seurasi Dubissan luona sen suusta kielmyyn saakka, Shaulenenin ympäristössä ja sen luoteispuolella pitkillä rintamilla koko joukko jännittäviä ja sekä johtoa että joukkoja väsyttäviä taisteluita, joita kesti touko ja kesäkuun. Meidän puolellamme taisteltiin paljon pienemmillä voimilla milloin torjuen, milloin hyökäten, mutta seurauksena oli, että me vähitellen, sekä saavutuksiemme säilyttämiseksi että vihollisen edelleen sitomiseksi siirsimme Niemenin pohjoispuolelle vielä 9. armeijan 8. ratsuväkidivisioonan. Ensimmäisen reservidivisioonan ja toisen ratsuväkidivisioonan kalvitsin armeijaosasta ja kymmennestä armeijasta Beckmannin heikon divisioonan. Joukkomme täten vahvistuivat siihen määrään, että niiden täytyi saada yhteinen armeijan ylikomento lukuisine hallintoviranomaisineen, kenraalikomento ei enää riittänyt. Kenraali Otto von Belovista tuli ylipäällikkö ja armeijan nimeksi annettiin Niemenin armeija. Hänen sijaansa tuli kenraali von Soltsista kahdeksannen armeijan päällikkö. Dubissan linjaa puolustimme Ankarin taisteluin. Sehaulen ja emme voineet ajan pitkään vallassamme pitää ja vain osa sikäläisistä runsaista ja meille niin erinomaisen tärkeistä nahkavarastoista voitiin kuljettaa pois. Jo toukokuussa täytyi meidän luovuttaa kaupunki viholliselle takaisin, mutta jäimme aivan sen eteläpuolelle. Ratsuväkemme oli Vindaon varrella Kurstsanin alapuolella aina Hasenpotin seudulle saakka, joskus vihollinen murtautui sen läpi, mutta lopulta se sittenkin piti jokilinjan hallussaan. Kolmas ratsuväkibrigaadi oli toukokuun seitsemän päivän illalla vallannut Libaun. Tiesimme kyllä erinomaisesti, että siellä olevat venäläiset joukot merkitsivät hyvin vähän, mutta emme tienneet, missä kunnossa varustukset olivat. Sotasatamana Libau oli jo ennen sotaa lakanut toimimasta. Sen laajat sotilaalliset satamalaitokset todistivat saarin aikuisen Venäjän suurisuuntaisuutta kaikilla aloilla, jotka koskivat valtakunnan mahtiasemaa. Kaupungissa oli tärkeitä teollisuuslaitoksia, muun muassa Väkälankatehdas, joka oli Venäjän suurimpia. Everstiluutnantti Hoffman ehdotti äkkiyllätystä. Minä suostuin siihen sotajoukkoa meillä ei ollut paljoa. Kolmas ratsuväkibrigaadi, jota Eversti von der Sulenburg johti, pari-kolme pataljoonaa ja muutama siellä jo olevain reservidivisionain patteri sai käskyn lähestyä kaupunkia idän puolelta, sillä välin kuin yksi nostoväkipataljona eteni etelästä käsin rannikkoa pitkin ja torpedoveneet tekivät hyökkäyksen meren puolelta. Linnoitusta ei toden takaa puolustettu. Varusväki räjähytti varustukset ilmaan, rannikkotykit osoittautuivat kuviksi. Heikko varusväki, 1500 miestä, antautui joukkojemme etelästä ja idästä tunkeutuessa kaupunkiin. Libaon valloitus ei ollut mikään urotyö, josta maailmanhistoria tulevaisuudessa puhuisi, mutta se oli onnistunut yritys, jota kaikki mukana olleet mielellään muistelevat. Erittäin suuri arvo oli sillä seikalla, että se tapahtui ilman tappioita, tämä oli sopusoinnussa pyrkimyksieni kanssa saada vähillä tappioilla menestystä. Joukko voi ylpeillä siitä, että se voi kestää suuria tappioita ja sen kautta voittaa. Johtajan tulee ajatella toisin. Ruku Kesäretki Venäjää vastaan 1915 .3. Kenraali von Mackensen oli toukokuun toisen päivän aamuhetkinä hyvin valmistetulla ja joukkojen loistavasti suorittamalla hyökkäyksellä murtanut venäläisten rintaman Dunajekin keskijuoksulla. Seuraavina päivinä valloitettiin venäläisten toinen ja kolmas linja. Venäläinen lähti silloin Unkarista, peräytyen Karpaattien selänteen poikki pohjoista kohti. Unkari vapautettiin ja Itävalta-Unkarin armeija tuli nyt ratkaisevasti autetuksi. Olikin aika, sillä Italia yhtyi näinä päivinä sotaan. Sen armeijaan kuului yli 600 000 miestä ilman niitä lukuisia toisen linjan muodostuksia, joita ei käytetä välittömästi taisteluun. Ententele se oli valtava voimain lisäys. Syyskuussa Italian rintamajoukkojen koko miesluku oli jo noussut yhdessään 100 000 mieheen. Kenraali von Mackensen tunki hellittämättä Sania ja Jaroslavia kohti ja toukokuun 15. rynnäköllä valloitti siltalinnakkeen. Itävalta-Unkarilaiset naapuriarmeijat tarrasivat molemmin puolin kiinni eteenpäin tunkeutuviin saksalaisiin joukkoihin ja saksalainen eteläarmeijakin kävi hyökkäämään ja etenistryin yli pohjoista kohti. Kesäkuun alussa Pratsemis uudelleen valloitettiin venäläisiltä takaisin. Veikselin latvaosan pohjoispuolella venäläinen jätti nidan väistyäkseen takaisin Veikseliä kohti. Kenraali von Voyös saattoi toukokuun puolivälissä vasenta siipeään paikallaan pitäen edetä kielseen saakka. Karpaattien ja Pilitsan välillä olevain venäläisten armeijain oli niin ollen täytynyt luopua asemistaan ja ne olivat samalla kärsineet suuria tappioita. Liittolaiset eivät kuitenkaan yleensä voineet muuta kuin ajaa niitä takaa rintaman puolelta, vaikka ne kaikin tavoin koettivatkin tehdä paikallisia kiertoliikkeitä ja varsinkin koettivat päästä venäläisen Karpaattien armeijan läntiseen siipeen käsiksi. Itävalta-Unkarin armeija koetti Bukovinassa saada Satimeen sen oikealla siivellään, mutta tämä yritys raukesi tyhjiin. Voimat olivat riittämättömät. Se päättyi lopulta peräytymiseen vihollisen painostuksen vuoksi. Vaikeat selkäpuolen yhteydet pakottivat aluksi pysäyttämään etenemisen sanille. Kesäkuun alussa vaikeudet oli saatu voitetuksi. Hyökkäystä jatkettiin nyt. Saksalaisten joukkojen osalle tulivat aina vaikeimmat taistelutehtävät. Kesäkuun 22. Toisena valloitettiin Lemberg takaisin. Pian sen jälkeen otettiin raava ruska väkirynnäköllä, ja venäläinen pakotettiin edelleen peräytymään Bugia kohti. Vihollinen peräytyi nyt Veikselin vartta alaskin päin Lublinia, Ivangorodia kohti. Olimme tietysti Lötsenissä mitä suurimmalla jännityksellä seuranneet Galitsian tapauksia ja luoneet itsellemme pysyvän kuvan, kuinka voisimme edelleenkin tarmokkaasti tukea sotatoimia Venäjää vastaan. Toistaiseksi olimme sitoneet voimamme. Venäläinen heikonsi kuitenkin rintamaansa, varsinkin yhdeksännen armeijan edessä. Länsi- ja Itäpreussin etelärajaltakin se vei joukkoja Galitsiaan. Kymmenennen armeijan edessä olevalta rintamalta se meidän liettuaan hyökätessämme oli lähettänyt sinne joukkoja. Vihollinen oli siis edessämme kaikkialla käynyt ohuemmaksi. Mekin olimme jo ottaneet rintamastamme ja vähitellen kaakkoisen rintaman sotatoimiin lähettäneet paljon joukkoja. Hiljalleen saatoimme kuitenkin yhä vieläkin edetä. Rintaman suunnattoman pituuden vuoksi oli joukkojen vähennyksellä kuitenkin lopulta rajansa. Asemat olivat ainakin siten miehitettävät, että yksityinen sotamies voitiin laskea lepäämään. Vasta kun ylin armeijanjohto kesäkuussa meille myönsi muutamia äsken muodostettuja nostoväkirykmenttejä, saatoimme ruveta varustamaan divisioonia omia hyökkäystoimiamme varten. Venäläisten rintaman takaisin tunkeminen Galitsiassa ei tuottanut sodan ratkaisua, vaikka se olikin heille niin tuntuva isku. Venäläiset peräytyivät taistellen niin kauas kuin me yhteyksiimme nähden saatoimme seurata. He eivät vielä taistelleet venäläisellä alueella omalla pohjallaan, vaan saattoivat vielä luovuttaa paljon alaa ennen kuin siellä olivat. Lisäksi olivat meidän tappiomme näissä rintamahyökkäyksissä melkoiset. Täytyi harkita, eivätkö muut sotatoimet tarjoaisi parempia mahdollisuuksia. Galvitsin armeijaosaan, josta sillä välin oli muodostettu 12 armeija, saatoimme ehkä koota 9 tai 10 divisioonaa hyökkäystä varten Narevin alijuoksua vastaan, mutta emme siitä paljoakaan toivoneet. Saatoimme pitää varmana, että venäläinen sopivassa tilaisuudessa tekisi vastarintaa ja sitten jälleen peräytyisi, samoin kuin se oli tehnyt Kalitsiassakin. Teoreettisesti edullisemmalta näytti nytkin se sotatoimi, jota talvitaistelun jälkeen olimme ajatelleet, eteneminen Ossovietsin, Krodnon, ehkä vielä Lomsankin linjalla. Semmosella Marsilla olisi voinut olla ratkaiseva vaikutus. Se vei lyhintä tietä Itä-Galitsiasta Veikselin ja Bukin välillä peräytyvän venäläisen armeijan selkään. Tutkimme Ossovietsin kahden puolen suot löytääksemme ylimenopaikan, mutta tulos oli kielteinen, kuten odotettava oli. Maanlaadun vuoksi oli ylimeno siellä mahdoton. Meidän täytyi ottaa lukuun, että taktillisesti itsessään jo Sangen vahva ja luultavasti vahvoilla joukoilla puolustettukin linja Ossoviets-Krono tekisi vakavaa vastarintaa. Ei ollut luultavaa, että siellä voittaisimme vastarinnan ja muut vaikeudet. Minua suretti syvästi, etten voinut semmoista hyökkäystä puoltaa, en edes ylimmän armeijan johdon tiedustellessa. Pohjoisemmassa kaikki sotatoimet etääntyivät Krodnon kaakkoispuolella olevasta ratkaisevasta kohdasta. Tämä epäkohta oli korvattava nopeudella, varsinkin jos vihollisen teräytyminen muuttuisi entistä nopeammaksi. Tässä tapauksessa tuli vihollisen sivustaan käydä kiinni yhä enemmän ja enemmän Vilnon Minskin suunnassa. Saksalaisten valtava eteneminen Grodnon kounon välillä ei ollut riittävän tehokas, olisimme joutuneet pussiin. Edullisemmalta näytti antaa kymmenennen armeijan vallata kouno lännestä samalla kuin Niemenin armeija sen kiersi pohjoisen puolelta. Kun tämä linnotus venäläisten Niemenin puolustuksen kulmakivi kukistuisi, avautuisi samalla tie Vunoon ja Venäjän armeijan päävoimain selkään sen täytyisi silloin tehdä valtava harppaus taapäin. Jos Niemenin armeija ja kymmenes armeija ajoissa saisivat vähänkin apua ja niille varustettaisiin runsaasti kolonnia ja kuormastoa, niin oli toivottava, että tämän harppauksen sivustaan voitaisiin pohjoisesta Vilnosta päin käydä siksi tehokkaasti, että kesäsotaretki 1915 päättyisi Venäjän sotavoimaen ratkaisevalla heikontamisella. Tämä tulos saavutettaisiin sitä helpommin, kuta enemmän sotatoimet Itä-Galitsiasta siirtyisivät Bukin itäpuolella olevaan seutuun. Tämän suunnitelman toteuttamista varten Niemenin armeijaa vahvistettiin 4 ensimmäisellä jalkaväkidivisioonalla, 7.46. reservidivisioonalla ja 4. ratsuväkidivisioonalla, jotka otettiin kahdeksannesta armeijasta. Hyökkäys Kounon kimppuun oli käynyt yksinkertaisemmaksi sen johdosta, että toukokuun puolivälissä, kun venäläiset olivat tehneet Kounon länsipuolella olevista metsistä hyökkäysliikkeen sakia kohti, meidän linjamme oli näissä metsissä siirretty eteenpäin siksi kauas, että saatoimme kuljettaa asemiin raskaimman tykistömme. Tämä venäläisten hyökkäys oli ollut meille yllätys ja alussa se eteni rajaa kohden melko kauas. Ei ollut mahdollista selvään nähdä, oliko sen määrä valmistaa suurempaa hyökkäystä kymmenennen armeijan heikkoa pohjoista siipeä vastaan. Tämän armeijan ylikomento kokosi nopeaan vilkoviskiin kenraali Beckmanin johtoon eri divisioonista osia, ja nämä joukot löivät sangen pian vihollisen takaisin. Tunsimme jonkun verran huojennusta, kun asema siellä taas laukesi jännityksestään. Kenraali Beckman kulki myöhemmin Niemenin poikki, jossa hänet alistettiin Niemenin armeijan johdon alaiseksi. Valmistuksien sotatoimia varten Kounoa vastaan piti alkaa, kun hänen majesteettinsa kutsui kenraalisotamarsalkan ja minun heinäkuun ensimmäiseksi päiväksi poseniin. Yleisesikunnan päällikön ehdotuksesta kenraalisotamarsalkan esityksen kuultuaan keisari täällä päätti, että hyökkäyssotaa Puolassa jatkettaisiin, varsinkin että 12 armeijan tuli murtautua edessään olevan vihollisen läpi ja tunkeutua narevia kohti, jota vastoin 9 armeijan kenraali von Worsin johdossa piti edetä Veikselille. Muutoin liittoutuneiden armeijain piti jatkaa etenemistä Bukin ja Veikselin välillä. Ydin armeijan johto luuli tällä sotatoimella vielä voivansa tuhota osan Veikselin kaarteeseen yhä jääneestä Venäjän armeijasta. Minun täytyi jättää ajatukseni sikseen, mutta minä toivoin, että minun haluamani sotatoimi toteutettaisiin, kun kenraali von Kalvits olisi saapunut Nareville ja ryhtynyt rintamankin puolelta vihollista ahdistamaan. Näytti vielä silloinkin olevan sen toimeenpanemiseen riittävästi aikaa. Linjaimme eteneminen Liettuassa ja Kuulinmaalla siellä jo olevain joukkojemme toimesta saattoi olla tälle sotatoimelle suotuisa valmistus. Tosin meidän täytyi luopua lähettämästä Kuulinmaalle toisia joukkoja, jotka jo oli sinne määrätty ja joita olisi voitu käyttää koulun valloitukseen. Luku Kesäretki Venäjää vastaan 1915-4. Ylimmän armeijan johdon ohjeiden mukaan valmisteltiin Narevin ylimenoa nyt mitä perusteellisimmin, ja sitä varten asetettiin sekä 12 armeija että 8 armeijan oikea siipi siten, että 12 armeija tunkeutuisi eteenpäin Veikselin ja Suvan välillä painopisteenä Pultuskin Rosanin suunta, 8 armeija taas yhdyttäisi joen Suvan ja Pissan suun välillä. Kenraali von Galwitz päätti sijoittaa ensimmäisen hyökkäyksen Prasnyshin kahden puolen. Hyökkäykseen hänellä oli käytettävänä. Ensimmäinen armeijaosasto, toinen ja 37. jalkaväkidivisioona. 13. armeijaosasto, 3. ja 26. jalkaväkidivisioona ja neljäs kaartin 17. armeijaosasto, 35. ja 36. jalkaväkidivisioona, ynnä ensimmäinen kaartin reservidivisioona. 11. armeijaosasto 38. jalkaväkidivisioona ynnä Vernitsin divisioona. 17. reserviosasto von Breugelin divisioona, 14. maanpuolustusdivisioona ja Dikhutin joukkoosasto. Kenraali von Skuts teki hyökkäyksen 75. 5. reservidivisioonalla ja 10. maanpuolustusdivisioonalla. Hyökkäyksen valmisteluun meillä, varsinkin 12. armeijalla, oli koolla tykistö, joka oli varsin voimallinen siihen verraten, mitä itäisellä rintamalla oli siihen saakka ollut. Kummankin armeijan hyökkäys alkoi heinäkuun kolmantenatoista. Armeijan ylikomentojen erittäin huolelliset valmistukset ja joukkojen oiva hyökkäyshenki vaikuttivat, että sillä oli täydellinen menestys. Kenraali von Galvitsin divisioonat valtasivat vihollisen asemajärjestelmässä alaa kauas eteenpäin ja tunkeutuivat herkeämättä eteenpäin. 15 päivänä valloitettiin eräs taempi asema tuimassa taistelussa väkirynnäköllä ja saavuttiin jo 17 päivänä Nareville, kun taas oikea siipi saapui aivan Nouo Georgievskin luoteiskulmille. Kenraalisota Marsalkka ja minä olimme taistelussa läsnä 13 ja 14 päivänä 12 armeijan luona, saimme johdosta ja joukoista mitä parhaan vaikutuksen. 12 armeija oli samoin kuin Kalitsiassa 11 armeija ensi ryntäyksellä päässyt paljon etenemään. Kuten aikanaan Sanilla, niin täällä Narevillakin seurasi liikkeissä pysähdys. Pultuski ja Rosan valloitettiin rynnäköllä heinäkuun 23. Ostrolenka vasta elokuun 4. ja samalla oli pääsy Narevin yli leveällä rintamalla taattu. Toisia osia kääntyi Serotskia ja Sekersia kohti saartaakseen, sikäläiset varustukset vallattuaan Noo Georgievskin koillisen puolelta. 12 armeijan ohella oli kahdeksaskin armeija Ankarain taistelujen jälkeen suvan ja pissan välillä saavuttanut Narevin, mutta vain heikoilla voimilla saanut jalansijaa Narevin etelärannalla suvan suun läheisyydessä. Venäläinen teki kaikkialla mitä sitkeintä vastarintaa ja kärsi mitä raskeimpia tappioita. Puolan alueella olevaan Veikselin kaarteeseen olivat myös saapuneet yhdeksäs armeija ja kenraali von Warsin armeijan osa. Jälkimmäinen oli lyönyt venäläiset Ilsankan varrella ja Radomin luona, heinäkuun 19. päivänä vallannut Radomin ja pakottanut venäläiset peräytymään Veikselin taa. Venäläinen peräytyi tämän jälkeen 21. päivä Pilitsan pohjoispuolellakin Veikselin taa ja erääseen Varsovan ulkovarustukseen. Nyt lähti liikkeelle yhdeksäskin armeija, joka vielä oli heikko ja ryhtyi tätä asemaa vastaan hyökkäämään. Sen tuli myös etelän puolelta eristää Noo Georgievsk. Bukin ja Veikselin latvaosain välillä liittolaisarmeijat herkeämättömillä rintamahyökkäyksillä pääsivät etenemään yhä kauemmaksi pohjoiseen. Kaukana Puolan suurelta sotakentältä oli Niemenin armeija heinäkuun keskivaiheilla niin ikään ryhtynyt hyökkäämään ja edennyt kauas itää kohti. Minä esitin nyt sen mielipiteen, että oli aika toteuttaa minun haluamani sotatoimi ja edetä Niemenin alijuoksulta kounoa kohti ja sieltä suurilla voimilla venäläisten selkään. Joukot voitiin ottaa Vorsin armeijan osasta 9., 12. ja 8. armeijasta. Aika oli jo täpärällä, koulun valloitus vaati aikaa ja venäläisten peräytyminen Galitsiassa oli edistynyt pitkälle. Näytti kuitenkin yhä vieläkin mahdolliselta päästä suureen tulokseen, joka tapauksessa suurempaan kuin käynnissä olevalla sotatoimella. Tämä ei voinut muuhun johtaa kuin, että vihollista suoraan rintamalla työnnettiin yhä kauemmas itää kohti. Ylin armeijan johto pysyi entisellä kannallaan. Oli jatkettava sotatoimia Veikselin ja Narevin poikki. Emme saaneet niihin osa-ottavia armeijoja heikontaa 10. armeijan ja Niemenin armeijan vahvistamiseksi. 12. ja 8. armeijaan ylin armeijan johto lähetti lännestä uuden divisioonan kumpaankin. Eikö ylin armeijan johto syistä, jotka olivat yhteydessä yleisen sotatilanteen kanssa, enää tahtonut antautua niin laajaan sotatoimeen kuin meidän ehdottamamme oli, sitä en voi päättää. 9. 12. ja 8. armeija jäivät entiseen etenemissuuntaansa ja pysyivät vahvuudeltaan sellaisina kuin ylin armeijan johto oli määrännyt. Ryhdyttiin toimiin Nouo Georgievskin valloittamiseksi. Samalla päätimme käydä koulun kimppuun ja jättää Niemenin armeijan hyökkäystään jatkamaan niin hyvin kuin kumpaankin kyettiin. Ruku Kesäretki Venäjää vastaan 1915.5. Liittolaisarmeijain liikkeet Veikselin itäpuolella Puolassa johtivat vihollisen ahdistamiseen rintamalla ja yhtämittaisiin taisteluihin, kuten olin odottanutkin. Täälläkin tehtiin yhä uudelleen ja uudelleen turhia yrityksiä venäläisten kiertämiseksi. Venäjän armeijaa tosin pidettiin liikkeellä, mutta se pääsi käsistämme. Usein se vahvoin voimin teki mitä tuimimpia vastahyökkäyksiä ja lukuisat soistuneet joki ja puroseudut tarjosivat sille yhä uudelleen ja uudelleen tilaisuuden järjestyä ja menestyksellä tehdä pitempää vastarintaa. Joukkomme rasittuivat tavattomasti jo pelkästään siitä, että niiden täytyi viikkokausia herkeämättä kulkea eteenpäin huonoja teitä ja enimmäkseen pahalla säällä. Vaatteet ja jalkineet hajosivat repaleiksi. Ravinnon hankinta kävi vaikeaksi, majaa tuskin oli minkäänlaista, venäläinen, kun järjestelmällisesti hävitti ja poltti muonavarastot ja kylät. Karjan se ajoi edellään antaakseen sen sitten tien viereen heittää henkensä. Mukaan raastettu väestö ajettiin teiltä soihin, kun se tukki tiet. Muistoon painui monta kohtausta venäläisten sodankäynnistä. Muonan kuljetus kävi päivä päivältä vaikeammaksi, etenkin 12. armeijalle, joka eteni yhä kauemmas rautatien päätekohdista. Kahdeksannen armeijan selkäpuolen yhteys parani, kun Lomsa-Ossoviets oli valloitettu. Muonan kuljetus sivulta päin kävi mahdolliseksi, mutta siitä huolimatta se jäi vaikeaksi. Kaikki alukset, mitä meillä oli, käytettiin pääasiallisesti ammuksien kuljettamiseen armeijalle. Uupunut jalkaväkemme tarvitsi hyökkäykseen ryhtyessään sitä enemmän tykistön apua, kuta kauemmas itää kohti se eteni. Mutta kuta suuremmaksi etäisyys kasvoi, sitä vaikeammaksi kävi ampumatarpeiden perille kuljetus. Näin taistelut viivästyivät ja laimenivat. Eräs korkea venäläinen upseeri sanoi minulle myöhemmin, rauha Venäjän kanssa oli silloin jo solmittu, ettei hän käsittänyt miksi emme ahdistaneet tuimemmin, Venäjän armeija muka olisi hajonnut. Johto ja joukot tekivät mitä suinkin saattoivat tämän päämäärän saavuttamiseksi, mutta kun täyden mieskurin vallitessa yksityisen miehen voimat uupuvat hänen parhaasta tahdostaan ja suurimmasta tarmostaan huolimatta, silloin ei johtajan tahdostakaan ole apua. Rakensimme rautatieyhteyden Villenbergistä Tschöselen kautta Ostrolenkaan ja korjasimme muutkin radat verraten nopeasti käyttökuntoon, mutta maaetappiyhteys kävi yhä pitemmäksi. Se jätti kauas jälkeensä ne 120 kilometriä, jotka olimme otaksuneet korkeimmaksi rajaksi. Parempi oli ententen asema siinä suuressa hyökkäyksessä, jonka se teki kesällä 1918. Sillä oli heti rintamansa takana tiheä rautatieverkko ja suunnattomat sotatarpeensa se saattoi herkeämättä kuljettaa eturintamalle ja niillä tehokkaasti tukea jalkaväkeään. Voimavaunukolonnain avulla voitiin jalkaväelle toimittaa hyvä majoitus ja hyvä muonitus niin, että se saattoi yhä uudelleen ryhtyä taisteluun vereksin voimin. Liikkeet jatkuivat siten, että ylimmän armeijan johdon antamia määräyksiä toteutettiin. Solm ja Lublin joutuivat meidän haltuumme jo heinäkuun lopussa. Kauemmaksi itää kohti emme voimakkaasti tunkeneet. Venäläiselle jäi näin aikaa antaa kaarteesta virrata joukkoja etelää kohti ja siellä muodostaa uusi rintama. Kenraali von Voyes valloitti Ivangorodin läntisen siltalinnakkeen, Kulkisen pohjoispuolella heinäkuun 28. vihollisen nähden veikselin yli, jonka toisella puolella hänen kimppuunsa ankarasti hyökättiin. Olin pitänyt tätä ylimenoa erittäin vaikeana, taktillisesti se oli onnistunut, mutta suuri strateginen tilanne ei siitä muuttunut. Yhdeksännen armeijan edestä venäläinen elokuun alussa peräytyi Varsovan ulkoasemista ja Varsovasta itsestään. Elokuun 5.9. armeija valtasi Puolan pääkaupungin. Armeija erosi nyt meidän käskypiiristämme ja joutui suoraan ylimmän armeijan johdon alaiseksi. Generaalisotamarsalkka Bayerin prinssi Leopold sai samalla Vorsin osan päällikkyyden. Ylimmällä armeijan johdolla varmaankin oli pätevät syynsä, kun se näin järjesti johdon uudelle kannalle. Minun työni ei sen kautta käynyt yksinkertaisemmaksi, etenkin, kun yhdeksännen armeijan etappi jäi meidän hoitoomme. Etenemisen jatkamistakin varten minun täytyi suoranaisesti tehdä tämän armeijan kanssa sangen monta välipuhetta, yhdeksännen ja kahdennentoista armeijan liikkeet koskettivat sangen läheltä toisiaan. Ylimmällä armeijan johdolla oli aivan liian paljon työtä, joten minä en voinut sitä vaivata kaikilla tästä johtuvilla yksityisseikoilla. Varsovan valloitus täytti meidät suurella tyydytyksellä. Olimmehan jo syksyllä 1914 siitä ankarasti taistelleet. Ne sotaretket laskivat perustuksen nykyiselle menestykselle, jonka ulkonainen tunnusmerkki Varsovan valtaus oli. Seuraavina päivinä kenraalisotamarsalkka Bayerin prinssi Leopoldin armeijaryhmä meni Ivangorodin ja Varsovan välillä leveällä rintamalla kaikki ne osineen veikselin poikki. Vielä kerran ylin armeijanjohto koetti panna toimeen kiertoliikkeen suuntaamalla tämän armeijaryhmän Brest-Litovskia vastaan, kun Lublinin pohjoispuolella vielä oli melkoisia venäläisiä voimia. Se oli turha yritys. Venäläinen väisti. Kenraalisota Marsalkka von Mackensenin pyrkiessä Brest-Litovskiin suunnattiin prinssi Leopoldin armeijaryhmä Bugia kohti linnoituksen alapuolelle. 12. armeijan kuljettua heinäkuun viimeisinä päivinä Narevin poikki oli kenraali von Kalvits kääntänyt katseensa kiinteästi etelään bugia kohti. Hän toivoi vielä ennättävänsä kiertää vihollisen, joka silloin oli Varsovan luona. Painopisteensä hän sen vuoksi sijoitti jyrkkään oikealle siivelliin Vyskoviin, bugia kohti. Nämä toiveet eivät täyttyneet, kuten minä olin pelännyt ja kenraali von Kalvitskin otaksunut. Kymmenennen päivän vaiheelta 12 armeijan marssisuunta kävi suoraan itään, oikea siipi bukin vartta ylöspäin seuraten. Se joutui täten läheisesti koskettamaan kahdeksatta armeijaa, joka Ostrolenkan antauduttua elokuun viidentenä oli Narevin etelärannalla päässyt enemmän etenemään ja nyt kulki painopiste Lomsan suunnassa. Sillä välin olivat Serotsk ja sekerse, sekä Dombe kukistuneet ja Novo Georgievsk saatu joka puolelta saaretuksi. Kenraali von Besseler oli generaalisotamarsalkalta saanut linnoituksen valloituksen toimekseen. Hänen johtoonsa alistettiin joukot, jotka 9. ja 12. armeijasta oli Noo Georgievskin edustalle lähetetty. Hän sai niin ikään melkoisen määrän kaikkein järeimpiä itävalta-unkarilaisia pystytulitykkejä. Nouo Georgievskin valloitusta koskevat määräykset 8. ja 10. armeijan yhtenäinen johto hyökkäys vastaan ja Liettuan ja Kuurinmaan olot vaativat edelleenkin esikunnaltani ja minulta paljon työtä. Vaikka emme johtaneetkaan 1915 kesäsotaretken toimia yhtä itsenäisesti kuin edellisiä sotaretkiä, vaan pääpiirteissä noudatimme ylimmän armeijan johdon osoituksia, oli minun kannettavan ani kuitenkin erinomaisen suuri työtaakka ja minun täytyi tehdä sekä melkoinen joukko pienempiä että suurempiakin päätöksiä ja panna päätökset toimeen. Ilmeni lisäksi erimielisyyksiä generaali von Falkenheinin kanssa kuten itsenäisten luonteiden välillä sattuu liiankin helposti, ja ne velvoittivat minun toteuttamaan niitä ylimmän armeijan johdon ajatuksia, jotka poikkesivat minun mielipiteistäni, jos mahdollista vieläkin suuremmalla huolella kuin omia tai omaen mielipiteitteni kanssa sopusoinnussa olevia ajatuksia. Luku, kesäretki Venäjää vastaan 1915-6. Georgievskin valloitus ei välittömästi vaikuttanut sotatointen jatkamiseen. Se oli itsenäinen toimi itää kohti tunkeutuvain armeijan selkäpuolella. Kenraali von Beseler, Antu Erpenin valloittaja ja hänen erinomaisen tarmokas esikunnan päällikkönsä Eversti von Saubertsvey olivat takeena siitä, että jokainen niin sanotun piirityksen ajatus monine mutkineen hylättiin. Jo paljas Saarroskin olisi saanut Noo Georgievskin kukistumaan. Linnoituksen sotavarusväki, jonka luku nousi 80 000 mieheen, ei voinut kauan puoliaan pitää. Hämmästyttävää on, että suuri ruhtinas oli päästänyt asiat tälle kannalle, vaikka myöhemmin Brest-Litovsk ja Krodno hylättiin. Hänen täytyi itselleen myöntää, ettei linnoitus voinut puolustautua ja etteivät varustukset todellakaan olleet siinä kunnossa, että ne saattoivat kestää ankaraa pystytulta. Kenraali von Beseler päätti tehdä hyökkäyksen koillisen puolella olevia linnakkeita vastaan, Mlaavan, Sieshanovin, Nasielskin rautatie, joka oli hyvissä ajoin kuntoon saatu, viittasi siihen suuntaan. Ennen kaikkea oli tärkeätä, että rautatietä tuodun tykistön paikoilleen ajamista varten ja ammuksien toimittamista varten oli lyhyet maantiet, jotta päästiin tuhlaamasta aikaa kenttä ja nostorataen rakentamiseen. Rintaman vahvuudella ei tässä ollut mitään merkitystä, runsaat järeät ammukset takasivat hyökkäykselle kaikki edut. Tykistö ajettiin paikalle heti, kun rata oli Nasjelskiin saakka valmis. Elokuun yhdeksäntenä linnoituksen saarto oli päättynyt, tykistön sijoitus ja ammuksien tuonti alkoi heti tämän jälkeen. Elokuun puolivälissä patterit saattoivat aloittaa tulen. Sen vaikutus ei näyttänyt riittävältä kuului nyt ääniä, jotka perästäpäin olivat viisaampia kuin aikanaan, ettei nimittäin lyhennetystä hyökkäysmenetelmästä ollut mihinkään, se mikä jossakin tapauksessa tehosi, ei toisessa käynyt päinsä. Tämä horjuminen voitettiin pian. Koillisvarustukset kukistettiin hellittämättömällä tulella ja valloitettiin rynnäköllä. Sitten seurasi rynnäkkö koko Veikselin pohjoispuolista rintamaa vastaan. Joukkomme, johon pääasiassa kuului vain nosto ja maanpuolustusväkeä, kävivät lujasti toimeen, elokuun 19. nouo Georgievsk antautui. Hänen majesteettinsa keisari kävi heti sen jälkeen tarkastamassa linnoitusta ja kiitti joukkoja. Generaalisotamarsalkka ja minä olimme saaneet käskyn tulla mukaan. Saatoin omin silmin todeta sekä järeän tykistön tuhoisat vaikutukset että varustusten huonon rakenteen. Vapaaksi joutuneet joukot lähetettiin nyt ylimmän armeijan johdon suostumuksella kymmenteen armeijaan, joka siten valitettavasti vasta kovin myöhään sai kaivatun vahvistuksen. Järeimmät patterit oli lähetettävä Grodnoa vastaan. Kouno oli sillä välin jo kukistunut. Puolan venäläinen kenraalikuvernöörikunta oli elokuun lopulla kokonaan liittolaisten käsissä. Saksa ja Itävalta-Unkari jakoivat keskenään sen hallinnon, kuten jo tähänkin saakka. Veikselin länsipuolella oli Pilitsa rajana, sen itäpuolella raja kulki likimain Viepsin alajuoksua pitkin. Näin syntyivät saksalainen Varsovan kenraalikuvernöörikunta, joka annettiin kenraali von Beselerille ja Itävalta-Unkarilainen Lublinin sotilaslääni. Jaosta koitui vahinkoa liittolaisten yhteisille eduille paljon kiireellisiä välttämättömiä toimenpiteitä jäi sen johdosta toteuttamatta. Itäisen rintaman ylipäällikkö oli vuoden 1914 syksystä hoitanut Puolan vallattujen osien hallintoa. Hän luovutti sen nyt kenraali von Beselerille ja sai sen sijaan koillisessa ylenmäärin runsaasti hallintohuolia. Nouo Georgievsk on ehkä viimeinen saarokseen saatettuna valloitettu rengaslinnutus. Ei siksi, että minä uskoisin aseiden riisumiseen. Sen harhaluulon oikean arvon maailma on piankin kokeva. Ihmiskunta ei koskaan pääse niin pitkälle, niin surulliselta kuin tämä voikin tuntua. Mutta rengaslinnoituksen aika on ollut ja mennyt. Se ei voi millään tavalla kilpailla uuden aikaisen tykistön ja sen suunnattomien ammusmääräen kanssa, vaan on tuomittu häviämään. Maalinnoitukset ovat edelleenkin tarpeen, mutta ne saavat enemmän laajain rajavarustusten luonteen. Luku Kesäretki Venäjää vastaan 1915 7. Kun elokuun 10.12. armeija lähti liikkeelle, oikea siipi bugia ylöspäin seuraten, jäi se länttä kohti kahdeksatta armeijaa taammaksi, joka Narevin kahden puolen eteni Lomsaa kohti. Koetin marssia jatkettaessa pysyttää tämän porrastuksen voidakseni käyttää molemminpuolisia sivustaliikemahdollisuuksia. Mutta vähitellen molempain armeijain sisäsiivet Ostrolenkan, Lapin radalla tulivat samalle tasalle. Bukin eteläpuolella marsalkka prinssi Leopoldin armeijaryhmä kulki vastaavan määrän eteenpäin. Itäisen rintaman ylipäällikön täytyi etenemistä varten järjestää taktillisia yksityiskohtia, joilla ei suureen sotaan nähden ollut merkitystä. Eversti-luutnantti Hoffman ja minä olimme armeijain kanssa paljon keskusteluissa. Molemmat armeijan esikunnan päälliköt, Eversti Markuard ja Majuri Kreivi Schwerin, olivat oivallisia sotilaita, jotka tukivat tehokkaasti ylipäälliköitään. Lomsa valloitettiin elokuun yhdeksäntenä etelästä käsin. Meillä oli Itäpreussissa kauan aikaa käytettävänämme lentopommituslaivasto. Salpalinnoituksiin, joihin oli majoitettu vihollisen kenraalikomento tai armeijan ylikomento, nakattiin usein pommeja ja meille kerrottiin niiden suurenmoisesta vaikutuksesta, kun nyt jäljestäpäin annoin tutkia näitä vahingoita, ei niitä ollut edes mahdollista huomata. Joukkojen puolesta olin siitä hyvilläni, ne saivat niissä suojan. Vasta myöhemmin pommimme kävivät tehokkaammiksi ja pommien heittäminen alkoi herättää enemmän ilmailiain harrastusta. Etenemistä jatkettaessa alkoi tuntua, että Mackensenin ja prinssi Leopoldin armeijaryhmät tunkivat pohjoista kohti ja sen vuoksi sekä 12 että 8 armeija työntyi vasemmalle. Elokuun 18. kenraalisotamarsalkka von Mackensen saapui Brest-Litovskin edustalle, kenraalisotamarsalkka Bayerin prinssi Leopoldin armeijaryhmä lähestyi Belovetsin nummea ja 12 armeija uuden Itäpreussin oivallisen preussilaisen hallituksen entistä pääkaupunkia 18. vuosisadan lopulla ja 19. vuosisadan alussa. Kahdeksas armeija Bialystokin ja Narevin välisellä ahtaalla alalla eteni koillista kohti Krodnoon päin valloittaakseen Ossovietsin eteläpuolelta. 22 päivänä se vallattiin. Olimme aikoneet valloittaa sen idästä ja pohjoisesta, mutta saimmekin sen haltuumme etelästä käsin. Semmoista on sota. Molemmat armeijat marssivat elokuun viimeisinä päivinä Bialystokin, Ossovietsin linjalta edelleen suunnilleen koilliseen suuntaan, 12 armeija Volkovyskin pohjoispuoliseen seutuun, kahdeksas. Krodnoa kohti. Molemmat armeijat erosivat siten yhä enemmän taktillisesta yhteistoiminnasta molempien eteläisten armeijaryhmien kanssa, jotka Brest-Litovskin 25. ja 26. päivänä elokuuta antauduttua marssivat edelleen Pinskia ja Baranovitsia kohti. Vähitellen ne liittyivät sotatoimiin, joita kauempana pohjoisessa valmisteltiin. Syyskuun alussa 8. ja 12. armeija saapuivat Kronon seudulle ja sen kaakkoispuolelle, noin 14 päivää myöhemmin niiden oli määrä päästä Lidaan Niemenin pohjoispuolelle. Tähän ne hyökkäyksen alusta lukien tarvitsivat noin kahdeksan viikkoa. 12. armeijan täytyi tällöin kaartaa kauas etelää kohti. Kuinka paljon edullisempaa olisi ollut, jos tämän liikkeen sijaan olisi ollut mahdollista hyökkäys Lomsan Krodnon kautta? Se ei käynyt päinsä. Mutta sotaliikkeellä Krodnon ohi sen pohjoispuolitsekin, johon olisi liittynyt koulun valloitus, olisi koko joukon nopeammin ja tehokkaammin saavutettu tämä seutu ja saatu enemmän aikaan, jos se täydellä voimalla olisi suoritettu vasta elokuun ensi puoliskolla. Jonkun aikaa näytti siltä, kuin ylin armeijan johto olisi asiain kehityttyä näin pitkälle aikonut keskeyttää Marsin itää kohti. Se lähetti melkoisia osia kenraalisotamarsalkka von Mackensenin armeijasta ja myöhemmin 12. ja 8. armeijasta länteen ja Etelä-Unkariin. Mutta niihin sotatoimiin, jotka me koulun sillä välin tapahtuneen valloituksen ja liettuaan ja kuulinmaalle tehdyn retken kautta olimme alkuun panneet, se antoi vapaan vallan. Ruku kesäretki Venäjää vastaan 1958. Koulun valloitus oli peloton teko. Jotta se olisi mahdollinen, täytyi kymmenennen armeijan keskustaa ja oikeaa siipeä sen ylenmäärin laajoista asemista huolimatta yhä enemmän ja enemmän ohentaa, vain näin saatoimme koulun länsipuolelle koota jommoisiakin hyökkäysvoimia. Itärintaman ylipäällikkö ja kenraali von Eichhorn ottivat tämän jännityksen kannettavakseen rintamansa muilla osilla. Kenraali oli jo kauan valittanut minulle sitä, että kymmenes armeija oli liian kauan ollut toimettomana ja ryhtyi nyt ilolla uuteen tehtäväänsä. Hän ja hänen esikuntapäällikkönsä Eversti Hell olivat erittäin yrittelijäitä ja rohkeita miehiä. Kenraali von Eichhorn oli upseeri, jolla oli häikäisevät henkiset lahjat ja joka osasi kasvattaa joukkojansa esikuvalliseen henkeen. Kenraali Litzmannin johtaman vahvistetun XXXX-armeijaosaston piti toimeenpanna hyökkäys. Kenraali oli tulinen mies, jolla oli joukkoihinsa suuri vaikutus. Sotamaineensa hän loi Bresesinin läpimurrossa marraskuun 22. ja 25. päivän välillä 1914. Hän oli kerran kirjoittanut Kaartin upseerikuntaa vastaan, mutta tässä läpimurrossa kuitenkin huomannut, mikä voima tästä upseerikunnasta lähti. Minä itse olen ylpeydellä kuulunut linjajalkaväkeen ja henkikrenatöörirykmentissä numero kahdeksan oppinut tuntemaan rykmentin, jonka upseerikunnassa kulki perintönä erityiset traditiot, kuten kaartin upseerikunnassakin. Moiset traditiot ovat oikeutetut, mutta ne eivät saa johtaa suosimiseen eikä kopeuteen, muutoin ne ovat omiaan synnyttämään tyytymättömyyttä ja ovat hylättävät. Hyökkäys Kounoa vastaan oli vaikeampi sen vuoksi, että puuttui raskainta pystytulta. Se mitä ylimmältä armeijan johdolta saatiin heinäkuun lopulla, oli vietävä Nouo Georgievskin edustalle. Itsellemme pidätimme pääasiallisesti vain muutamia pattereita, jotka voitiin kiskoja pitkin kuljettaa paikalle, mutta joiden kantavuus oli vain vähäinen. Emme kuitenkaan säikähtäneet mitään vaikeuksia, vaan rakensimme radat. Koko tilanteesta johtui, että hyökkäys voitiin tehdä vain Virballenin, Kounon rautatien ja Niemenin välillä. Hyökkäyksen oikea siipi oli kaiken aikaa mitä suurimmassa vaarassa ja sitä suuremmassa, kuta enemmän etenimme. Venäläinen saattoi joka hetki tykistöllään käydä sangen tehokkaasti sen sivustan kimppuun. Vasenta siipeä suojeli Niemenin pohjoispuolella nostoväkibrigaadi, joka Niemenin armeijan hyökkäysliikettä jatkaen eteni Dubissan poikki koulun luoteispuolisille varustuksille saakka. Elokuun alussa rautatiet olivat valmiit. Nyt puuttui ammuksia järeihin kenttähaupitseihin. Annoin hätävarastani Itärintaman kenttäammuspäällikölle Everstiluutnantti Rostokilla oli aina jonkun verran varalla. Näin oli vihdoinkin elokuun kahdeksantena kaikki jotenkuten saatu kokoon ja hyökkäys saattoi alkaa. Vähemmillä apuneuvoilla ei ole vielä milloinkaan linnoituksen kimppuun käyty, mutta joukkoa, jonka piti se tehdä, elähytti johtajansa reipas henki. Tällä hetkellä oli venäläinen, mainittakoon se vielä tässä kerran, yhä lähellä Veikseliä vastapäätä Varsovaa. Elokuun kuudentena siirrettiin jalkaväki jo hyökkäyspalstalla kauemmaksi eteenpäin, jotta voisimme saada paremmat tiedot tulen vaikutuksesta. Kahdeksan päivänä alkoi tykkitaistelu. Seuraavina päivinä valloitettiin väkirynnäköllä koko sarja lujia asemia. Hyökkäysjoukkojen voima näytti lamaantuvan. Kenraali Litzman tunkeutui siitä huolimatta aina 15 päivään saakka yhä lähemmä linnakelinjaa. Onneksi venäläinen näytti hyvin huonosti kestävän järeimmän tykistön tulta. Sen kautta onnistui erään komppanian, johon muut joukot liittyivät, reippaalla toimella 16 päivänä murtautua läntisen linnakelinjan sisään. 17. päivänä kenraali Litzman kulki Niemenin poikki ja valloitti kaupungin ja idänpuoliset linnakkeet. Saalis oli pienempi kuin Nouo Georgievskin valloituksessa. Tämä ei ollut hyökkäys saaretun linnoituksen kimppuun selkäpuoli, kun oli jäänyt avoimeksi. Idänpuolisen rintamansa kautta se oli yhteydessä venäläisen armeijan kanssa. Miksi tämä ei auttanut, oliko linnoitusvarustusten kukistuminen sille yllätys, sitä en ole tullut tietämään. Kaikki sillat, ylen tärkeä rautatiesiltakin, sekä itärannan tunneli oli hävitetty, tämä ei onneksi kovin perusteellisesti. Se saatiin pian korjatuksi. Saatoimme sen jälkeen aloittaa jonkinlaisen liikkeen Niemenin itäpuolella Vilnoa kohti, jo ennen kuin rautatiesilta oli valmiskaan. Sen kuntoon saattaminen oli armeijalle elinkysymys, jos mieli saada sotatoimet toivon mukaan menestymään. Koulun kaupunki itse oli säilynyt tehtaita lukuun ottamatta. Nämä oli poltettu, väestö oli paennut. Täällä näin, kuinka vaikeaan tilaan joukot joutuvat, kun ne on majoitettava ilman väestön apua. Koulun valloituksen jälkeen kenraali von Eichhorn lähetti viipymättä kenraali Litzmannin hyökkäysjoukkoineen Vilnoa kohti ja siirsi lähinnä olevat joukot perässä Niemenin valloitetun ylimenopaikan kautta. Samalla hän lähetti kymmenennen armeijan muut osat ja kenraali von Hutiern johtaman 21. armeijaosaston liikkeelle painamaan etupäässä olitaa kohti, ja heikompia osastoja Augustovin metsän kautta Grodnoa kohti, nämä toimivat mitä lähimmässä kosketuksessa kahdeksannen armeijan kanssa, joka oli marssinut samaan suuntaan ja jo päässyt melkein niiden tasalle. Kenraali von Eichhornin aikomus oli koko linjalla tunkeutua Niemenin yli, vaikuttaakseen täten meidän suunnittelemamme sotaliikkeen puitteissa. Nämä toimenpiteet olivat mitä parhaassa sopusoinnussa meidän mielipiteidemme kanssa. Vaikka toiselta puolen jäikin paljon järjestettävää, varsinkin siellä, missä armeijat koskettivat toisiaan, helpotti toiselta puolen armeijain itsenäinen päätösvalta koko hoitoa tavattomasti. Niiden velvollisuus vain oli ajoissa ilmoittaa, miten ne tilanteen käsittivät ja mitä aikoivat. Armeijain rajakohdat ovat aina erikoisia kahnauskohtia. Idässä se ei varsinkaan asemasodassa esiintynyt samassa määrässä kuin myöhemmin lännessä. Täällä osastojen rajat muodostuivat toisinaan korkeiksi aidoiksi, joita pitkin vain saattoi nähdä, ylitse ei. Ylemmän johdon tärkeä velvollisuus oli tällöin vaikuttaa tasaavasti, ettei osastojen rajakohdista tullut taktillisesti heikkoja kohtia. Kymmenennen armeijan keskustan ja oikean siiven eteneminen tapahtui Ankarin taisteluin. Koulun tapausten painostuksesta venäläinen, rautatiet ja Niemenin sillat perusteellisesti hävitettyään, ensinnäkin luovutti tämän joen vasemman rannan ja väistyi pian sen jälkeen yhä etemä Orania kohti. 21. armeijaosasto valtasi jo elokuun 26. olitan. Elokuun lopussa kymmenes armeija oli kulkenut Niemenin poikki ja eteni hitaasti Krodnon Vilnon rataa kohti. Jo ennen kuin se tämän radan saavuttikaan se kohtasi Sangen ankaraa vastarintaa, jota se ei voinutkaan paikalla murtaa. Venäläinen alkoi Puolan itäosista siirtää voimia pohjoista kohti. Kymmenennen armeijan tunkeutumisella Niemenin yli Grodnoa kohti ei ollut suurtakaan taktillista vaikutusta tämän linnoituksen koillispuolella olevan suunnattoman metsäalueen vuoksi. Venäläinen oli kuitenkin käynyt araksi. Kymmenennen armeijan oikean siiven ja varsinkin kahdeksannen armeijan hyökätessä se jätti hämmästyttävän pian Grodnon. 75. reservidivisioonalla kenraali von Skuts jo syyskuun ensimmäinen päivä valloitti kaupungin luunaispuoliset varustukset ja toisena päivänä itse kaupungin kiivaiden katutaistelujen jälkeen. Krodnon lähellä sen itäpuolella Kotran ja Osjeryjärvestä järvestä tulevan pohjoisen lisäjoen varrella hän kohtasi voimallisen vihollisen vastarinnan. Piiritystykistö oli käynyt tarpeettomaksi. Se annettiin nyt ylimmän armeijan johdon käytettäväksi. Kenraali von Kalvits saapui taistellen Svislotsille. Bayerin prinssi Leopoldin armeijaryhmä oli samonnut Pelovetsin metsän läpi, joka ei sivumennen sanoen ole mikään ylipääsemätön suoalue, vaan teillä hyvin varustettu. Kauempana etelässä joukot vielä etenivät Pinskia kohti. Ruku kesäretki Venäjää vastaan 1915.9. Niemenin armeijan taistelut heinäkuussa ja elokuussa olivat tähän saakka vain sikäli olleet välittömässä yhteydessä suurien sotatoimien kanssa, mikäli ne vetivät puoleensa vihollisvoimia. Kymmenennen armeijan ja Niemenin armeijan sisemmät siivet olivat luonnollisestikin taktillisessa yhdysvaikutuksessa keskenään Niemenin luona. Ryhdyttäessä kounoa vastaan hyökkäämään tämä yhdysvaikutus kävi yhä läheisemmäksi ja johti linnoituksen valloituksessa taisteluun samalla tappotantereella, jonka jälkeen se jälleen löyhtyi. Nyt piti sotatoimien yhteisvaikutuksen astua jyrkästi etualalle. Kenraali Otto von Bilow johti sotaa eristetyllä sotanäyttämöllä ja oli sen vuoksi toimissaan itsenäisempi kuin muut armeijan ylipäälliköt, jotka taistelivat ahtaamissa kehyksissä saatoimme taistelun johtoon nähden tyytyä yleisiin ohjeisiin. Niemenin armeija oli heinäkuun puoliväliin saakka puolustanut Dubissan linjaa aina Shaulenenin lounaispuolelle saakka sekä pitänyt hallussaan ventaa ja vain auta aina Hasenpotin tasalle ja kauemmaksi rannikolle saakka. Sotatoimien alkamiseksi sai kenraali von Bilou käskyn kiertäen käydä Saulenenin luona olevan voimallisen vihollisen kimppuun ja vasemman siipensä riian suuntaa kohti suojaten edetä Niemenin pohjoispuolella itää kohti. Tämä sotatoimi oli erikoisen hyvissä käsissä. Kenraali von Bilou, jota jo rauhan aikana pidettiin erikoisen kyvykkäänä upseerina ja itsenäisenä luonteena, oli Tannenbergin taistelussa osoittanut selvää käsitystä johtajan toimessa ja Masurinjärvien taistelussa kunnostautunut tarkoituksenmukaisilla toimillaan. Kenraalisota marsalkka von Hindenburg piti aivan erikoisessa arvossa hänen suoraa ja miehuulista luonnettaan ja ehdottikin hänet marraskuussa hänen majesteetilleen kahdeksannen armeijan ylipäälliköksi, vaikka hän virkavuosiinsa nähden oli nuorimpia komentavia kenraaleja. Kenraali von Bilo on osoittautunut täydelleen sen luottamuksen arvoiseksi, jota ylinsotaherra häntä kohtaan tunsi. Hänen esikunnan päällikkönsä, kenraali von Böckmann, oli ollut yleisesikunnassa kauan, sodassa hän oli kunnostautunut joukkojen johtajana ja hänellä oli hyvän armeijanjohtajan ominaisuudet. Molemmat miehet työskentelivät yhdessä täydessä sopusoinnussa. Päämajassa Lötsenissä saatoimme olla vakuutetut siitä, että Niemenin pohjoispuolisilla sotatoimilla todella saataisiin aikaan, mitä sinne viedyillä voimilla oli mahdollinen aikaan saada. Niemenin armeijan selkäpuolen yhteys oli vaikea. Täysiraiteiset radat päättyivät Tilsitin koillispuolella Lauktsargeniin ja Memeliin. Niemeniä, joka kyllä soveltui laivaliikkeeseen, saattoi oikea armeijan siipi selkäpuolisiin yhteyksiinsä käyttää, mutta se oli niin perkaamaton, ettei siihen ollut luottamista. Yritys kuljettaa kerran niemeniläisillä veneillä joukkoja jokea ylöspäin oikean siiven välttämättömäksi käyneeseen vahvistukseen epäonnistui. Hinattavat alusjonot tarttuivat Venäjän puolella hiekkasärkille. Lipauta voitiin vain suurimmalla varovaisuudella käyttää muonitussatamana. Venäjän laivasto ja englantilaiset vedenalaiset veneet vallitsivat silloin vielä Itämeren itäosaa. Olimme kuitenkin käsillä olevalla kalustolla voineet panna toimeen heikon junaliikkeen libausta itää kohti vievällä radalla. Jo varhain olimme ryhtyneet rakentamaan kenttärataa Lauktsargenin, Taurokkenin, Kiermyn linjalle, Työvoimain puutteen vuoksi se edistyi kuitenkin vain hitaasti. Kun suuren sotaliikkeen suunnitelmat alkoivat saada varman muodon, täytyi ryhtyä ajattelemaan rautatieverkon täydentämistä suuremmassa mittakaavassa. Lyhi yhteys venäläisille radoille kulki Memelistä liba Libaon itäpuolelle. Tämän välin rakentamiseen ryhdyttiin, mutta myöhemmin se oli jälleen heitettävä kesken kun Itärintaman ylipäällikön täytyi luovuttaa rautatietyöväkeä Villenbergin Ostrolenkan radan rakennukseen. Heinäkuun alussa valmistui rata Prekulniin. Sillä oli suunnattoman suuri arvo, vaikka sen liikenne vielä olikin monessa suhteessa puutteellinen. Libaon Moseikin rata naulattiin nyt uudestaan. Myöhemmin Kosedadarin kautta Kounon itäpuolella yhdytimme Liettuan rautatieverkon. Vihdoin aloimme rakentaa Saulenenin kaakkoispuolelle vievää Taurokenin ratsiviliskin rataa. Tämän radan puisesta sillasta Dubissan yli oli tuleva taideteos. Heinäkuun puolivälissä päättyi Niemenin armeijan ryhmitys jo kesäkuussa lähetettyjen apujoukkojen saavuttua perille. Ylikomentoon koski sangen raskaasti, ettei se hyökkäykseen narevia vastaan saanut kaikkia joukkoja, jotka se oli toivonut saavansa siitä huolimatta se piti kiinni sotatoimen periaatteesta. Dubissan se kielmyyn saakka jätti vain heikkojen joukkojen huostaan. Kielmyn ja saulenenin välille koottiin reserviosasto hyökkäysryhmäksi. Sitten seurasi Vindaun vartta alaspäin taas heikko linja, johon Libauhun vievän radan pohjoispuolella liittyi vahva ryhmä. Täällä seisoi kahdesta kolmeen jalkaväkidivisioonaa ja yhtä monta ratsuväkidivisioonaa. Heinäkuun 14. Prasnysin juuri kukistuttua pohjoispuolassa ja venäläisen kauempana etelässä vielä ollessa Veikselin länsipuolella ja Lublinin, Zormin eteläpuolella, kulki kenraali von Billow-Windown ylikiertääkseen etenemällä pohjoiseen Mitaun suuntaan Shaulenenin luona olevat vahvat venäläiset sotavoimat ja antaakseen ensimmäinen reserviosaston ahdistaa niitä ankarasti Kaakosta, samalla kuin heikko keskusta pysyisi paikoillaan. Dubissan luona tuli armeijan oikean siiven toistaiseksi odottaa ja vasta sotatoimien edistyessä lähteä liikkeelle. Venäläinen ei ilmeisestikään ollut odottanut hyökkäystä eikä myöskään huomannut sen ulottuvaisuutta pohjoista kohti. Se hyökkäsi Okmianin suuntaan keskustassa etenevää kuudetta reservidivisionaa vastaan ja pakotti sen väistymään länttä kohti. Venäläisen oikea sivusta oli kuitenkin niin uhattu, ettei vihollinen voinut menestystään käyttää. Vasemman siiven jalkaväkidivisioonat löivät jo 17. päivänä venäläisen autsin luona, mutta antoivat sitten kuudennelle reservidivisionalle sattuneiden tapausten vetää itseään etelää kohti, kiertoliike menetti täten tehoaan. Herkeämättömissä taisteluissa, jotka venyivät heinäkuun 23. päivään saakka ja joista on käytetty Shaulenenin taistelun nimeä, työnnettiin viides venäläinen armeija Shaulenenin taa Se pääsi osittain pakoon sen seläntaa päässeeltä saksalaiselta ratsuväeltä, kun puuttui tehoisia ampuma-aseita. Jo heinäkuun 29. valtasimme Ponjeviesin. Vasemmalla sivustalla ratsuväki retkeili aina Rianlahdelle saakka ja liittyi jalkaväkeen sen ahdistaessa mitauta, joka elokuun ensimmäisenä päivänä valloitettiin. Kauempana etelässä kuljettiin Dubissan poikki ja edettiin heinäkuun 29. päivään mennessä koulun, Ponjeviesin linjalle saakka. Selkäpuolen yhteyttä oli jälleen vahvistettava ja joukoille hankittava ampumatarpeita. 12. ja 8. armeija olivat saaneet suuret määrät kolonnia, joita sen vuoksi Niemenin armeijalta puuttui. Sen eteneminen kävi nyt hitaammin. Samana päivänä, jona Kouno valloitettiin, se oli Svientan ja Jaran rannalla. Tähän se jäi pitkäksi aikaa vasemman siiven edetessä edelleen Väinäjokea kohti. Riian eteläpuolella venäläinen piti hallussaan suuren siltavarustuksen, josta meille tuli pitkäksi ajaksi vaaran aihe. Sen sijaan saavuttiin syyskuun alkupäivinä Väinäjoelle Ykskylin ja Friedrichstaatin välillä ja täällä oleva vihollinen työnnettiin joen toiselle rannalle. Venäläinen oli sillä välin vahvistanut voimiaan. Niemenin armeijan heikot voimat oli jaettu sangen laajoille aloille, joten ne toistaiseksi eivät voineet omin neuvoin enää edetä. Se ylläpiti tuntumusta kymmenennen armeijan vasemman siiven kanssa, kun tämä koulun valloituksen jälkeen puolimatkassa Vilnoon jälleen tapasi voimallisen vihollisen. Laivaston yrityksellä Rianlahdessa elokuun kahdeksantena ei maasotatoimiin ollut mitään vaikutusta. Niemenin armeijan nopea eteneminen osoittaa, että olisi ollut mahdollista saada aikaan vielä enemmän, jos armeija olisi ollut suurempi ja varsinkin paremmin varustettu kolonnilla. Luku Kesäretki Venäjää vastaan 1915 -10. Elokuun toisella puoliskolla oli aikomus jatkaa sotatoimia Niemenin itäpuolella saanut kiinteämmän muodon. Puolasta peräytyvän armeijan sivustaan oli, jos ollenkaan, enää mahdollista päästä käsiksi vain Kounon, Vilnon, Minskin yleisessä hyökkäyssuunnassa. Tämä hyökkäysliike tuli kymmenennen armeijan tehdä, kun taas 8. ja 12. armeija ja eteläiset armeijaryhmät seurasivat vihollista kintereillä. 10. armeijan sotatoimet tarvitsivat pohjan puolella sivustasuojelusta Rian, Väinänlinnan ratalinjaa vastaan, johon Koillisesta ja idästä yhtyi useita kiskoteita, ja samoin Polotskin, Morodetsnun ja Orsehan, Borissovin, Minskin rataosia vastaan. Niemenin armeijan tuli jatkaa etenemistään painopisteenä Väinänlinna, samalla kuin molempia viime mainittuja ratoja vastaan eteni vahvoja ratsuväkieskadroonia. Venäläinen, joka kymmenennen ja Niemenin armeijan edessä seisoi yhtenäisessä, mutta koulun koillispuolella vain ohuessa rintamassa, oli siis murrettava, eli tunnettava takaisin Vilnon kautta ja Väinänlinnaa kohti Ratsuväkidivisionain edetessä Polotskia, Minskia kohti. Kysymyksen alaista oli, vieläkö tämä sotatoimi kannatti, kun venäläisten peräytyminen itää kohti jo oli joutunut niin pitkälle. Siitä ei ollut epäilystäkään, että jokainen päivä, jonka viivytystä kesti, vähensi sen menestystoiveita. Minä punnitsin, eikö meidän olisi tyydyttävä hyökkäykseen lidaa kohti olitan oranin kautta. Luovuin kuitenkin siitä, kun kaikki samanlaiset yritykset päästä vihollisen sivustan kimppuun edellisen kesäretken aikana olivat menneet myttyyn. Mielessäni jäin sen vuoksi kannattamaan suurta sotaliikettä, sillä kun saattoi vielä olla suurempi menestys. Tässäkin meidän täytyi toimia arviokaupalla. Selvää oli, että kymmentä armeijaa oli vahvistettava. Nauo Georgievskin saartojoukot liitettiin siihen. 8. ja 12. armeija olivat sotatoimien kestäessä vetäytyneet niin yhteen, että oli käynyt mahdolliseksi paitsi länteen määrättyjä osastoja ottaa niistä vielä muitakin divisioonia. Nämä lähetettiin kounoon ja vietiin sieltä kymmenennen armeijan vasemmalle tai kahdeksannen oikealle siivelle. Sillä välin oli Vilnosta käsin tehty kymmenennen armeijan kimppuun Sangen voimakas hyökkäys. Vihollinen oli Puolasta vienyt voimia pohjoiseen. Yrittäen sivusta hyökkäystä olivat sekä kymmenes armeija että sen vastustaja lisänneet voimiaan pohjoisessa Vilkomirin suunnalla. Taistelu tapahtui Viljan pohjoisella rannalla ja oli erikoisen kiivas. Seurasi jälleen erinomaisen jännittäviä päiviä. Mielelläni olisin kiirehtinyt sotatoimien alkua, mutta Virballenin kounon rata ei keskeneräisessä kunnossaan voinut kuljettaa enempää kuin se kuljetti. Kaikki vaati sanomattoman paljon aikaa, tiet lisäksi olivat huonot eivätkä joukot enää reippaita. Syyskuun yhdeksäntenä alkoi vihdoin eteneminen. Niemenin armeija pääsi hyvin eteenpäin Väinänlinnaa tie kohti. Sen oikea siipi asettui Utsjanin vaiheilla Kounon Väinänlinnan tielle ja työnsi vihollisen sangen pian takaisin Nouo Aleksandrovskin kautta molemmissa siltavarustuksissa vihollinen piti puoliaan. Täällä alkoivat pitkät katkerat taistelut. Kymmenennen armeijan vasen siipi, joka oli Vilkomirin eteläpuolella, pääsi molempina ensimmäisinä päivinä hyvin etenemään viljaa kohti Vilnon yläpuolella. Sittemmin voitiin kuitenkin vain vähitellen työntää venäläistä taaksepäin tämän joen yli. Molempien armeijain sisempien sivustain välillä, väinänninnasta viljaan saakka, oli ratsuväkidivisionain pääsy eteenpäin vapaampaa. Ensinnä niiden täytyi yhtä mittaa taistellen raivata itselleen Tie Vilkomirin ja Sventsianin välisen järviseudun läpi. 13. päivänä tämä paikka valloitettiin. Sieltä divisioonat kääntyivät Smorgonia, Molodetsnoa ja Molodetsnun Polotskin rataa kohti molempain näiden paikkain puoliväliin. Kahdeksannen armeijan ratsuväkidivisioonia voitiin nyt lähettää perästä. Jo 14. päivänä oli Vilnon, Molodetsnun Polotskin rata saavutettu Smorgonin ja Vileikan luona ja Glubokojen itäpuolella ja venäläisten oikea siipi Viljan varrella Vilnon koillispuolella saatettu hyvin uhattuun asemaan. Orsan, Minskin ratakin katkaistiin Borissovin seudulla. Ratsuväkidivisioonat saivat täällä, kuten jo niin usein muulloinkin idässä, uuden toiminta-alan. Saksalaisen ratsuväen reipas ratsumieshenki on kaikkialla kunnostautunut loistavasti. Kymmenes armeija pyrki yhä uudelleen ja uudelleen lähettämään rintamastaan joukkoja vasemmalle siivelliin. Sitä varten se kaartoi viljaa ylöspäin Smorgonia kohti ja heti Visjevjärven eteläpuolitse Vileikaa kohti. Liikkeet olivat vaikeat suorittaa ja maksoivat aikaa. Joukoille ne tuottivat aivan tavattomia rasituksia, sillä tiet ja sää olivat kehnot ja vaikuttivat haitallisesti. Jalkaväkidivisioonat eivät voineet kyllin nopeaan asettua ratsuväkidivisioonaen sijaan niiden etäällä edessäpäin oleviin asemiin. Heikon tulivoimansa vuoksi ne eivät voineet ajan pitkään pitää smorgonia hallussaan. 19. päivänä tämä jälleen riistettiin meiltä Vilnosta käsin, vaikka ensimmäinen ratsuväkidivisioona oli mitä urhoollisimmin pitänyt puoliaan. Venäläinen oli huomannut uhkaavan vaaran ja tuonut rautateitse Väinänlinnan itäpuolelle apujoukkoja, jotka sangen pian ilmestyivät Väinälinnan eteläpuolelle. Polotskin kautta Molodetsoon menevää rautatietä ei käytetty. Sen sijaan vihollinen saattoi jalkaväkidivisioonilla tehdä suuren peräytymisliikkeen Lidasta ja Slonimista Molodetsnon suuntaan, ratsuväkidivisioonilla taas Doksitsiin päin. Venäläisten suuri rintamansiirto Puolasta Länsi-Venäjälle oli valitettavasti jo ehtinyt niin pitkälle, että pohjoista kohti poikkeavat joukot ennättivät vielä ajoissa Viljalle. Saksalaisten kiertoliike joutui tässä seisahduksiin. Sen voima ei riittänyt voittamaan vihollisen vastarintaa. Venäläinen siirtyi nyt vuorostaan Viljan yli Molodetsnun pohjoispuolella vastahyökkäykseen, mutta ei sekään päässyt etenemään. Saksalaisten hyökkäys oli sillä välin rintamankin kohdalla edistynyt verkalleen. Tämän painostuksen vuoksi venäläisen oli mahdotonta pitää Vilnoa ja se peräytyi nyt hitaasti, taistellen koko rintamalla. Saksan armeijan rintamalla oli vielä siksi paljon voimaa, että se saattoi saavuttaa heti Smorgonin länsipuolella olevan seudun, läntisen Beresinan ja Baranovitsin ja Pinskin seudut. Armeijan verkalleen edetessä Vilnostas-Smorgoniin oli minulle selvinnyt, että sotaliike oli keskeytettävä. Hyökkäyksen jatkaminen ei voinut enää tulla kysymykseen vihollisen ratsuväen vuoksi, jota joka puolelta tunkeutui yhä voimallisemmin meidän läpimurtokohtaamme vastaan, ei kymmenennen armeijan vasenta siipeä ollut mahdollinen ajan pitkään pysyttää sen kaukana edessäpäin olevissa asemissa. Meidän täytyi järjestäytyä talven varalta ja vain Nyyvin, Narotsin ja Drisvieti-järvien linja tarjosi edullisen tuen. Risvieti järven luona yhtyi Niemenin armeijaan uusia osia, mutta kymmenennen armeijan pohjoinen siipi kääntyi takaisin mainitulle linjalle. Kymmenes armeija aikoi, kuten aikanaan Grodnon edustalla samanlaista liikettä suoritettaessa, pidättää perässä tunkevaa vihollista, mutta tässä se runsaan ajan viivytteli ja joutui lopulta Narotsjärven itäpuolella kovakouraisen puristuksen alaiseksi. Uutta rintamaamme vastaan hyökyi sitten venäläistulva, mutta vähitellen meri taas asettui. Itävalta-Unkarin armeija oli sillä välin yrittänyt Lutskin pohjoispuolella murtaa vihollisen rintaman ja päästä kiertämään. Vastahyökkäys oli kuitenkin työntänyt sen takaisin. Väinänlinnan luona taisteluita kesti vielä kauan. Niemenin armeija toivoi yhä voivansa valloittaa siltavarustuksen. Ammuksien perille saapuminen oli kuitenkin niin riittämätön, ettei voitu ryhtyä hyökkäykseen. Taistelut keskeytettiin sen vuoksi minun kehoituksestani. Rintama asettui karpaatteja myöten lepoon. Kesäsotaretki Venäjää vastaan oli päättynyt. Venäläinen oli lyöty ja koko rintamalla taapäin tunnettu. Kounon kautta yritetty sotatoimemme ei johtanut suurempiin tuloksiin, se kun tuli liian myöhään. Tämä oli pääsyy. Vihollinen oli kyennyt estämään kierroksen, joka sitä Viljan luona uhkasi. Jos se olisi ollut muutamankaan päivämatkan kauempana lännessä, ei se olisi ollut sille mahdollista. Emme voineet idässä eikä lännessä koko sodan aikana suorittaa loppuun ainoatakaan suurta strategista murtoliikettä ja saavuttaa kaikkia siitä johtuvia seurauksia. Vilnon ja Väinänninnan välinen murtoliike edistyi kaikista pisimmälle. Se osoittaa, kuinka strateginen murtoliike vasta sitä seuraavan taktillisen kiertoliikkeen kautta pääsee täyteen vaikutukseensa. Bulgaarian armeijan osaksi jäi näyttää syyskuussa 1918 maailmalle semmoisen sotatoimen painavat seuraukset. Mutta ne olivat mahdolliset vain sen kautta, että Bulgaarian armeija oli silloin täydelleen lamassa. Syyskuun päivän ankara jännitys oli tuottanut meille jälleen vain taktiilisen menestyksen. Oli ollut voitettava erinomaisen kriitillisiä tilanteita. Ensimmäisen ratsuväkidivisioonan taistelus Morgonin luona vihollisen peräytymislinjalla oli traagillisen suurta. Aivan vähää ennen jalkaväen saapumista sen täytyi väistyä suuria tappioita kärsittyään. Niemenin armeijan eteläisenkin siiven asema oli kaiken aikaa arveluttava, Kymmenennen armeijan taapäin kääntyminen suuressa määrin vaarallinen temppu. Tämä kaikki jäi kuitenkin toiseen sijaan hermoja jännittävän odotuksen rinnalla. Pääseekö jalkaväki huonoilla teillä kyllin nopeaan eteenpäin voidakseen saattaa päätökseen kiertoliikkeen, jonka valmistelut ratsuväki niin hyvällä ymmärryksellä oli suorittanut? Moisen jännityksen voi vain se täysin ymmärtää, joka on sen kokenut ja sydämellään ja järjellään ollut siinä mukana. Venäjän nujertamisessa olimme astuneet uuden suuren askeleen eteenpäin. Rujatahtoinen suuriruhtinas erosi. Saari asettui armeijansa ylimmäksi johtajaksi. Kaikkialla olivat joukkomme ja johtajamme tehneet velvollisuutensa ja saksalaisessa sotamiehessä vakaantui syystä se tunne, että hän on venäläistä ehdottomasti etevämpi. Lukumäärä menetti kammottavuutensa. Luku Itärintaman ylipäällikön päämaja Kounossa lokakuusta 1915 heinäkuuhun 1916. Levon aika 1. Taistelujen päätyttyä Arrasin pohjoispuolella toukokuussa oli läntisellä rintamalla kesällä 1915 yleensä levollista. Syyskuun lopulla alkoivat ententen valtavat hyökkäykset Loosin luona ja Champagnessa. Idästä kutsutut joukot saapuivat juuri parhaiksi auttamaan länsirintaman urheita, kestäviä puolustajia ja torjumaan suurta ja vaarallista iskua. Italialaiset olivat tehneet useita turhia hyökkäyksiä. Itävalta-Unkarin armeija taisteli hyvin Italiaa vastaan, sehän olikin vanha perivihollinen, kun taas Venäjää vastaan eivät mitkään kansalliset vaistot nousseet. Saksan ylin armeijanjohto ja Itävalta-Unkarin armeijan ylikomento olivat päättäneet nujertaa Serbian. Luonnollinen ristiriita Serbian kanssa ja makedonialaisten painostus sai Bulgarian julkisesti rupeamaan meidän puolellemme, Varsovan valloitus oli siellä tehnyt erikoisen syvän vaikutuksen. Bulgaria tuotti meille Balkanilla 12 voimakkaalla jalkaväkidivisionallaan paikalla voimaintasauksen. Kenraalisotamarsalkka von Mackensen kulki lokakuun alussa Tonavan yli. Serbian sotaretki saattoi meidät joulukuun alkuun mennessä lähelle Kreikan rajaa. Varovaisuus Kreikan suhteen, joukkojen uupumus ja selkäpuolisten yhteyksien tila ja ehkä vielä muutkin minulle tuntemattomat valtiolliset ja sotilaalliset syyt estivät meitä jatkamasta sotatoimia Salonikiin saakka, josta ensimmäiset ententejoukot puuttuivat taisteluun. Salonikin valloitus olisi tuottanut meille Balkanin niemimaalla suuren huojennuksen. Myöhempien kokemuksieni nojalla täytyy minun kuitenkin todeta, että me siten menettelemällä olisi länsirintamalle saaneet ainoatakaan bulgaarialaista. Olisimme luultavasti saaneet Ranskaan ne englantilaiset, ranskalaiset ja serbialaiset, jotka myöhemmin olivat Makedonian rintamalla. Nämä näkökohdat jäivät edelleenkin määrääviksi. Hyökkäys Salonikia vastaan jäi aina sivusotatoimeksi ja sitä on siltä kannalta arvosteltava. Itävalta-Unkarin joukot tunkeutuivat Montenegron kautta Albaniaan Vojusalle saakka, jossa taisteluita kesti helmikuuhun saakka. Itävalta-Unkarin sivustasuoja oli siirtynyt Tonavalta kauas Albanian sisäosiin ja Kreikan rajalle saakka. Täällä olivat vartiona etupäässä bulgaarialaiset joukot ei ainoastaan oman maansa puolesta, vaan myöskin Itävalta-Unkarin ja meidän puolestamme. Saksalaiset joukot vedettiin vähitellen suurimmaksi osaksi takaisin Tonavalle. Itävalta-Unkarinkin voimia vapautui. Serbian armeija oli kärsinyt perusteellisen tappion, jätteitä peräytyi Valonaan päin, ja Ranskan ja Englannin voimakkaissa käsissä niistä jälleen tuli sotatekijä, jota bulgarialainen sotamies pelkäsi. Ne siirrettiin myöhemmin Salonikiin ja taistelivat siellä täysitehoisesti. Entente huomasi välttämättömäksi vapauttaa toisilta sotanäyttämöiltä voimia Makedoniaan. Se luopuikin Gallipolin yrityksen jatkamisesta, joka saksalaisten miesten ja välimeren divisioonan toiminnan johdosta oli tullut sille maksamaan paljon. Retkikunta oli nyt joutunut liian suureen vaaraan. Yhteys Turkin kanssa oli aikaan saatu, kun Serbia oli voitettu ja Bulgaarian kanssa tehty liitto. Meidän ei enää tarvinnut kuljettaa sotatarpeitamme salaa Romaanian kautta. Turkkia voitiin välittömästi avustaa. Tammikuun 16. avattiin rautatieyhteys Konstantinopoliin. Tammikuun 8. ja 9. ententen joukot olivat lähteneet Kallipolin niemeltä. Salmien sulkeminen oli nyt turvattu. Jos vihollisten laivastot olisivat salmien avulla mustaakin merta vallinneet, olisi Venäjälle voitu hankkia sotatarpeita, joita se niin välttämättä tarvitsi. Idässä olisivat taistelut silloin saaneet paljon ankaramman luonteen. Entente olisi voinut käyttää hyväkseen Etelä-Venäjän ja Romaanian rikkaita viljavarastoja ja taivuttaa tämän kuningaskunnan mielensä mukaiseksi jo ennen kuin näin tapahtuikaan. Venäjän yhteys ulkomaailman kanssa sotatarpeiden tuontia varten kulki siihen aikaan Siperian rataa pitkin, Muurmanin rannikon kautta, johon Pietarista paraikaa rakennettiin rautatietä, mutta joka ei vielä pitkään aikaan voinut valmistua ja kesällä Vienanmeren kautta. Liike Suomen kautta Ruotsiin oli tärkeä, mutta sitä tietä ei voitu kuljettaa sotatarpeita. Ruotsilla oli oikea käsitys puolueettoman vallan velvollisuuksista. Tämä esitys osoittaa mitä epäämättömimmällä tavalla, kuinka tärkeät salmet ja niiden mukana Turkki olivat itäiselle rintamalle ja samalla koko asemoolemme. Turkin Aasian puoleisilla alueilla sodankäynti oli vaikeata. Turkki saattoi käyttää ainoastaan maayhteyksiään. Uuden aikainen sota tarvitsee kuitenkin rautatie- ja laivayhteyksiä. Kaukaasian rajalle rakennettava rautatie oli Angoran ja Sivasin välillä vasta alulla. Bagdadin rata, jonka Taurus- ja Amanusvuoristot vielä katkaisivat, ei ollut vielä likimainkaan ennättänyt Tigriille. Tunnelit olivat keskeneräiset. Syyrian rautatie liittyi Bagdadin rataan Alepon luona, siis erottavain vuodenharjanteiden harjanteiden tuolla puolen. Damaskon eteläpuolella se vaihtui kapearaiteiseen Hedjasin rataan ja pieneen rataan, joka vei Palestiinaan ja päättyi Bertsebaan, Jerusalemin eteläpuolelle. Rautatieoloja, jotka jo itsessään olivat näin huonot, pahensi vielä se, että kuljetusmahdollisuudet sekä henkilökunnan että kaluston puolesta olivat huonoimmat, mitä ajatella saattaa. Rautateiden tuottama hyöty oli Sangen pieni, suhteettoman pieni vaatimuksiin verraten. Koetettiin käyttää Eufratiaa ja Tigristä vieläpä jonkinlaisella menestykselläkin. Mutta kokonaiskuvaa tämä ei voinut muuttaa. Saksalaiset kuorma-autokollonnat olivat apuna vaikeuksia vähentämässä. Selkäpuolen yhteyksien vuoksi oli sodankäynti vähässä Aasiassa, Syyriassa ja Mesopotamiassa tuomittu tuloksiltaan huonoksi, kunnes liikenneolot saataisiin parannetuiksi. Turkin sotatoiminnan tehoa rajamaakunnissa rajoitti vielä se, että kaukaasian rajalla kurdit ja armeenialaiset, Mesopotamiassa ja Syyriassa arabialaiset heimot aina Adenia myöten olivat turkkilaisille vihamielisiä. Turkin politiikan suhtautuminen maan omiin alamaisiin on aina ollut onneton. Turkkilaiset ovat vain ottaneet, eivät milloinkaan antaneet. Nyt heidän täytyy tyytyä siihen, että nuo heimot ovat heidän vastustajiaan. Kohtelemalla armeenialaisia niin anteeksi antamattomalla tavalla Turkki riisti itseltään työvoiman, jota se niin välttämättä tarvitsi muun muassa rautateiden rakennukseen ja maanviljelykseen. Turkkilaisten yritys nostattaa Tripolis ja Benghasi pyhään sotaan menestyi vain osittain. Sukeluslaivamme kuljettivat sinne aseita ja ylläpitivät jonkinlaista yhteyttä noiden maiden ja Turkin kanssa. Suetsin kanavaa vastaan tammikuussa ja helmikuussa 1915 kohdistettu yritys oli kärsinyt haaksirikon. Menestystä olisi sillä voinut olla vain siinä tapauksessa, että senussit olisivat samaan aikaan lännestä hyökänneet Egyptiin ja egyptiläiset nousseet kapinaan. Mutta nämä olivat tuulentupia, englantilainen ylivalta on luja niissä maissa, joissa se on päässyt voimaan. Elfratin ja Tigriin suistamossa Englanti, meri tukenaan, eteni asteettain Bagdadia kohti. Turkin puolelta oli tätä ollut mahdoton estää. Joulukuussa 1915 taisteltiin jälleen Kutel Amaran seuduilla Bagdadin alapuolella, englantilainen sotaretkikunta oli saapunut arveluttavan lähelle sitä. Kaukaasian rajalla Turkin armeija oli lyöty talvella 1914-15. Se oli tämän jälkeen odottavalla kannalla. Siitä huolimatta se herkeämättä menetti Sangen paljon väkeä varsinkin pilkkukuumeen ja pakkasen johdosta. Sinain niemimaan ja Mesopotamian tapaukset eivät suoranaisesti vaikuttaneet itärintamaan. Suetsin yritystä seurattiin suurella mielenkiinnolla ja suurilla toiveilla. Selkäpuolisten yhteyksien vaikeudet, jotka olen lyhyesti kuvannut, eivät silloin vielä olleet minulle koko laajuudessaan tunnetut. Näin varsinkin Bagdadin radan melkoista edullisemmassa valossa ja edistyneempänä kuin se todenteolla oli. Olisiko täällä ollut mahdollista saada enemmän aikaan, sitä en voi päättää. Kaukaasian rintaman taistelut eivät meille Venäjään nähden tuottaneet sitä lievennystä, jota olin aikoinani toivonut. Laajain alueiden valtauksesta idässä, Balkanin niemimaan avauksesta ja yhteyden aikaansaamisesta Turkin kanssa oli seurauksena, että sotatalouudellinen asemamme melkoisesti parani ja Romaniakin oli nyt auliimpi myymään, kun se ei voinut muuanne luovuttaa varastajaan. Vuosi 1915 merkitsi meille Prussia. Seuraavan vuoden varalle keräsimme voimia emme kuitenkaan ottaneet irti kotimaastamme likimainkaan kaikkea, mitä olisimme voineet ja olisi tarpeen ollut. Vihollistemme varustelut jatkuivat. Englantilaiset Kitchenerin armeijat lujittuivat. Niistä oli jo suurin osa saapunut länsirintamalle. Englantilaisten rintama oli levinnyt etelää kohti ja huojentanut Ranskan taakkaa. Englannissa muodostettiin yhä uusia divisioonia. Testauksen sijaan alkoi väenotto. Tammikuussa 1916 hyväksyttiin parlamentissa englantilainen asevelvollisuuslaki. Englantikin asettui silloin viimeisenä valtana Euroopassa yleisen asevelvollisuuden kannalle, joka onkin sodan pakon mukainen ja sen siveellisen vaatimuksen kanssa sopusoinnussa, että jokaisen asekuntoisen miehen on ase kädessä palveltava valtiota. Englanti ei ulottanut lakia Irlantiin. Se on kuvaavaa. Ranskan armeija oli pysynyt entisen vahvuisena, Serbian armeija uusittiin. Venäjä alkoi tappioittensa vaikutuksesta ammentaa syvältä melkoisia ihmisvarojaan. Ranskan, Englannin, Japanin ja Amerikan teollisuuden mobilisatio oli ratkaisevasti edistynyt. Valtavia taisteluja oli vuonna 1916 ehdottomasti odotettavissa. Näissä maailmanhistoriallisten tapausten suurissa kehyksissä väistyvät Itärintaman ylipäällikön toimipiirin tapaukset syrjään oltuaan marraskuusta 1914 koko sodan oleellisena, usein ratkaisevanakin osana. Meidän tuli nyt tehdä enemmän hiljaista työtä. Ruku, Levon aika 2. Idän armeijat jäivät suurten sotatoimien päättyessä oloihin, jotka olivat joka suhteessa keskeneräiset. Samoin kaipasivat sodan kestäessä miehittämäämme maiden olot järjestämistä. Ollaksemme miehitetyllä alueella ja lähempänä armeijoja lähdimme lokakuun lopussa kounoon. Kenraalisota Marsalkka, yleisesikunnan herrat ja minä asetuimme asumaan kahteen huvilaan, jotka olivat herrat ilmansin omaisuutta, saksalaisen, jonka sukunimellä oli Venäjän saksalaisten keskuudessa hyvä kaiku. Kenraalisotamarsalkka, Eversti Hoffman ja minä asuimme kaikki toisessa huvilassa. Siinä söi myös suppeampi esikunta. Olen tässä talossa viettänyt monet hetket, se on kiintynyt syvään muistooni. Yleisesikunnan virkahuoneet olivat sotilashallinnon rakennuksessa. Kuvaavia Venäjän silloiselle kulttuurille olivat saarin, saarittaren ja suuriruhtinaalisen perintöruhtinaan 50 Fennikin kuvat. Huoneet olivat suuret, tarkoitukseemme soveliaat ja seuraavana talvena voitiin niitä hyvin lämmittää. Kouno maataline vähäpätöisine puutaloineen ja verraten leveine katuineen on venäläisen kaupungin perikuva. Kukkuloilta, jotka sulkevat kaupungin ahtaaseen piiriinsä, on mieltä kiinnittävä näköala yli kaupungin ja niemenin ja viljan yhtymäkohdan. Niemenin tuolla puolen on vanhan saksalaisen ritarikuntalinnan torni merkkinä saksalaisesta kulttuurityöstä idässä ja lähellä sitä eräs ranskalaisten maailmanvaltasuunnitelmain muistomerkki, se kukkula, jolta Napoleon vuonna 1812 katseli suuren armeijan kulkua joen yli. Valtavia historiallisia vaikutelmia tulvi mieleeni. Kulttuurityön, jota saksalaiset olivat monen vuosisadan kuluessa noissa maissa tehneet, päätin aloittaa vallatuilla alueilla uudestaan. Itsestään ei tämä kirjava sekaväestö kykene kulttuuria luomaan, omiin oloihinsa jätettynä se joutuu puolalaisuuden saaliiksi. Olin ylpeä siitä, että me perisaksalaisen heikkouden aikain ja katkerimman hädän aikain jälkeen enemmän kuin sata vuotta takaperin olimme päältämme luoneet muukalaisen ikeen. Sama Saksa, joka oli ollut laho ja jonka Napoleon oli iskenyt palasiksi, mutta jonka suuret miehet sitten olivat liittäneet yhteen, sama Saksa piti nyt voitokkaasti puoliaan ylivoimaista vihollista vastaan ja oli saavuttanut loistavaa menestystä. Minä toivoin sen voittavan. Toisin ei voinut käydä. Saksan kansa oli jo kokenut liian ankaria aikoja antautuakseen vielä kerran niin kamalaan kohtaloon. Niiden miesten, jotka Saksaa johtivat, ei muuta tarvinnut kuin ottaa käytäntöön sen kaikki voimat ja lietsoa sitä pyhää tulta, joka, niin luulin silloin, paloi kaikkien saksalaisten sydämessä. Varman menestyksen onnellinen tulevaisuus näytti avautuvan isänmaalle. Muuttomme kautta Lötsenistä Kounoon ei työ luonnollisestikaan keskeytynyt päiväksikään. Tarpeelliset kaukopuhelinjohdot oli ajoissa asetettu työhuoneisiin ja hankittu lisää kaikkein tärkeimpiä huonekaluja. Ainoa keino oli ottaa ne toisista taloista, jotka väestö oli jättänyt autioiksi. Tämä toimitettiin tietysti niin hyvässä järjestyksessä kuin suinkin, mutta paljon sekaantui kuitenkin. Nämä ovat valitettavia seikkoja, mutta ne johtuvat säälimättömästä pakosta sotaa käyvää valtaa ei voida syyttää siitä enempää kuin yksityistä sotamiestäkään. Olot ovat tahtoa voimallisemmat. Vieraan maan yksityiselle asukkaalle on tietysti yhdentekevää, millä tavalla hän omaisuutensa menettää. Hän ei käsitä sodan pakkoa ja sitten ollaan hyvin kärkkäät syyttämään vihollista raakamaisesta sodankäynnistä. Kounosta löysimme riittävästi huonekaluja, mutta kun myöhemmin muutimme Brest-Litovskiin, tulimme tyhjiin parakkeihin. Tuotimme sen vuoksi Kounosta osan huonekaluistamme, lisää saimme muualta. Sotahan on karkeata ammattia. Kaupungissa kävin usein evankelisessa jumalanpalveluksessa, joita pastori Vessel piti entisessä oikeauskoisessa kirkossa, mahtavassa rakennuksessa, joka näillä seuduilla edusti venäläistä pakkovaltaa. Kuulin siellä vieraassa maassa ensi kerran virtenä kauniin vanhan laulun. PCH Hab mich ergeben mit Herz und mit Hand der Land lieb und leben mein Vaterland. Se liikutti minua syvästi. Tätä laulua olisi nyt sunnuntaisin laulettava kaikissa kirkoissa, ja jokaisen saksalaisen miehen tulisi kätkeä se syvälle sydämeensä. Ruku, levon aika kolme. Ensi työ oli rintaman vahvistaminen ja armeijain elämän siedettävämmäksi tekeminen. Oikealla siivellämme oli Bayerin prinssi Leopoldin armeijaryhmällä se rintaman osa, joka Niemenin eteläpuolelta ulottui Pinskin eteläpuolelle saakka. Tämä armeijaryhmä ynnä itärintaman ylipäällikkö olivat Saksan ylimmän armeijan johdon käskyn alaisia. Tähän liittyi etelän puolella Itävalta-Unkarin Tesenissä olevan ylikomennon rintama, Linsinginin armeijaryhmä vasemmalla siivellä, oikea siipi oli aivan lähellä Romaanian rajaa. Itärintaman ylipäällikön käskyalueella olivat 12 ja 8 armeija vetäytyneet niin yhteen, että tilaa jäi vain yhdelle armeijalle. 12 pysytettiin, se ulottui Niemenistä aina Lidan, Molodetsnon radan tuolle puolelle. Kenraali von Kalvits oli luopunut ylipäällikkyydestä ja ryhtynyt komentamaan yhtä Serbiaa vastaan toimivaa armeijaa. Hänen sijassaan komensi 12 armeijaa kenraali von Fabek, joka oli tullut lännestä. Kymmenes armeija liittyi tähän pohjoisessa ulottuen Disnaan saakka. Sen pohjoispuolelle muodostettiin kahdeksatta armeijaa komentaneen kenraali von Scholzin nimeä kantava armeijaryhmä sen vasen siipi oli Väinäjoella, Väinänlinnan ja Jaakobstatin puolivälissä. Rintaman pohjoinen osa ja rannikon vartioiminen oli uskottu kenraali von Beloville. Niemenin armeijasta, jonka nimi ei enää sopinut, tuli nyt kahdeksas armeija. Moinen nimenmuutos ei ole niin yksinkertainen kuin sen kirjoittaminen tähän. Tarvitaan koko joukko toimenpiteitä, jos mieli välttää nykyisiä ja tulevia haittoja. Sotalaivasto asettui Libaun sotasatamaan. Erikoista järjestelyä kaipasi sen sikäläinen käskyvalta. Tähän rintamaa varten muodostettuun kehykseen ryhmitettiin alemmat joukkoyhtymät. Oli suoritettava koko joukko huomattavia siirtoja. Entisissä suurien hyökkäysliikkeiden painopisteissä joukot seisoivat liian tiheässä, muissa paikoin liian harvassa. Tässä oli saatava aikaan tasoitusta. Ratsuväkidivisioonain sijaan oli vietävä jalkaväkidivisioonia. Kesti melko kauan ennen kuin siirtelyt oli loppuun suoritettu ja joukot saatu niihin paikkoihin, joissa niiden tuli toistaiseksi olla. Todellisesta levosta ei vielä voinut olla puhettakaan. Asemia oli varustettava. Yhden joukon tuli pitää hallussaan laajoja aloja. Kumpikin tehtävä kysyi sotamiehen voimia. Aseman varustamiseen ryhdyttiin yleensä siellä, missä hyökkäys oli seisahtunut. Semmosista paikoista, joita oli vaikea puolustaa, oli luovuttava. Johtajain ja joukkojen oli vaikea suostua siihen. Visjevin ja Disnan välillä, johon kymmenennen armeijan vasen siipi oli peräytynyt, voitiin asemat paremmin valita. Asemain ja asumusten rakentamista ja koko rintamaelämääkin haittasi suuresti huono rautatieyhteys. Venäläinen oli kaikkialla hävittänyt radat perinpohjin. Niemenin ja muiden suurien jokien sillat oli kauttaaltaan räjäytetty, asematalot poltettu, vedenhankintalaitokset hävitetty, sähkölennätin johdot purettu. Ratapenkereet oli osaksi hajoitettu, pölkyt ja kiskot viety pois sotilasrautatieviranomaisilla ja heidän rakennus- ja liikennejoukoillaan, joita sähkölennätin joukot avustivat erinomaisen tärkeissä johtotöissä, oli suunnaton työ suoritettavanaan. Itärintaman kenttärautatiepäällikkö Eversti Kersten oli valtavan tehtävänsä tasalla. Mitä suurin merkitys oli Kounon rautatiesillan valmistumisella? Syyskuun lopulla se oli käyttökunnossa ja kauan aikaa se oli ainoa tie, jota 10. ja 12. armeija ja Scholzin armeijaryhmän oikea siipi saattoi saada tarpeensa. Olin siihen aikaan tyytyväinen, kun saatoin olla varma siitä, että 12. armeijalle voitiin lidaan lähettää kaksi junaa päivässä, mutta nyt saatiin nähdä, ettei ollut niinkään yksinkertaista saada armeijan tarvitsemat junat perille kotimaan rautateillä vallitsi ankara liikepula. 12 armeija olisi tarvinnut kiireimmiten kaurajunan, mutta saikin junallisen selterivettä. Suuressa sodassa sellaiset ovat vähäpätöisyyksiä. Mutta sotamiehen ja hevosen viihtyminen riippuu lopultakin vähäpätöisistä seikoista, ja sen vuoksi näillä on aivan suunnaton ja ratkaiseva merkitys. Pohjoinen rautatieverkko liittyi Prekunissa Memelin rataan. Liettuan ja Kuurinmaan venäläisten rataen kuljetuskyky oli rauhan aikana odottamattoman pieni. Asianlaita olisi ollut toinen, jos Venäjä todella olisi tarvinnut Vindaun ja Libaun satamia taloudellista elämäänsä varten. Rekunin Memelin rata oli nytkin liikenteeseensä nähden takapajulla. Kauan kesti ennen kuin Ponjeviesin ja Väinänlinnan välisellä radalla saatiin edes likimain kolmen tai neljän junan liike. Vilnon, Smorgonin ja Vilnon Väinänlinnan suurilla linjoilla eivät olot olleet niin tukalat, mutta täälläkin jäätyivät ensi hätään rakennetut vesisäiliöt talvella ja oli voitettava kaikenlaisia mahdollisia ja mahdottomia vaikeuksia. Ponjeviesin, Utsjanin, Svensianin pieni rata ei ollut hävitetty erittäin pahasti, mutta sen kuljetuskyky oli varsin pieni. Vasta myöhään joulun jälkeen oli liikenne kaikilla radoilla varma ja johonkin määrään säännöllinenkin, niin että nyt jälleen voitiin ryhtyä lähettämään toivottuja lomalle kuljetusjuniakin. Nyt ilmestyi vielä aivan erikoinen pula. Ankaran pakkasen jälkeen loivat niemen ja vindau jäänsä. Jäät veivät mukanaan Moseikin kohdalle Vindaun yli rakennetun sillan. Toinen rautatieyhteys Saksan kanssa täten katkesi. Koulun rautatiesiltaa vastaan kasautui niin paljon jäitä, että kiskot siirtyivät, mutta silta kesti. Nämä olivat jälleen, vaikka aivan toisella tavalla, jännittäviä päiviä. Armeijat olisivat joutuneet mitä vaikeimpaan tilaan, jos tämäkin silta olisi sortunut. Muut Niemenin sillat valmistuivat vähitellen. Ratojen kuntoon saattaminen edistyi. Liikenne alkoi kehittyä ja Itärintaman ylipäällikön alueella vakaantui koko rautatieliikenne. Suuret ratatyöt, Taurokenin, Radziviliskin ja Shaulenenin, mitä radat valmistuivat toukokuussa ja elokuussa 1916, Svensianin, Narotsin järven suunnan rata vasta myöhemmin. Molemmat ensiksi mainitut radat ovat avanneet maassa uusia kulttuurimahdollisuuksia. Se on meille siitä kiitollisuuden velassa. Tämän rataverkon yhteydessä syntyi rintaman taa verkkokenttä ja muonitusratoja, joiden nimenomainen tehtävä oli kuljettaa joukoille kaikenlaisia tarpeita. Maanteillä ja muilla teillä oli edelleenkin suuri merkityksensä niiden seutujen piirissä, joissa armeijat olivat. Krodnon ja Lidan, Kounon ja Väinänlinnan sekä taurokkenin ja Mitaon väliset suuret viertotiet pantiin oivalliseen kuntoon. Muita teitä parannettiin, mikäli voitiin. Rumensulamisen aikana ne muuttuivat osittain kamalaksi kuraksi, johon kaatuneet hevoset upposivat. Samalla kuin rautateitä ja maanteitä rakennettiin, jatkettiin asemienkin varustamista. Joukot kaatoivat puita, väkälankaa valmistimme osaksi itse. Erikoisia vaikeuksia tuottivat koko kaivantojärjestelmälle pohjavesiseikat. Näiden voittamisessa saivat joukot geologeilta arvokasta apua. Rintamantaa syntyi työpajoja kaikenlaisten sotavälineiden korjausta varten. Lukuisat saaliiksi saadut venäläiset konekiväärit korjattiin erikoisissa tehtaissa siten, että niissä voitiin käyttää saksalaisia ammuksia. Näihin asioihin puutuin tietenkin vain yleispiirtein, minun ei tarvinnut muuta kuin vaikuttaa vireille ja tasoittavasti. Sydämelläni olivat varsinkin miesten ja hevosten majoitus ja muonitus. Majoitusolot eivät itsessään olleet epäsuotuisia. Sota oli verraten nopeaan kulkenut niiden seutujen yli, jotka lopulta joutuivat valtaamme, eikä sen vuoksi ollut vaikuttanut liian hävittävästi. Eikä venäläinen ollut kaikkea polttanut, kuten etelämpänä Puolassa. Paljon täytyi kuitenkin, varsinkin asemain läheisyydessä, tehdä majoituksen hyväksi. Joukot sisustivat kaivossuojukset mikäli mahdollista asuttaviksi sikäli kuin niitä valmistui, mikä tapahtui hitaasti. Mutta siitä, mihin upseerien ja miesten täytyi tyytyä ja mihin he tyytyivätkin, siitä on käsitystä vain niillä, jotka ovat olleet rintamalla mukana. Kauemmaksi taapäin oli miehille ja hevosille rakennettava parakkeja. Niiden teossa joukot saavuttivat suuren taidon. Taideaisti kehitti jonkinlaisen koivuornamentiikan. Sotamiehen annostelu järjestyi suurin piirtein ohjeiden mukaiseksi. Toisilla joukoilla se monesti jäi niukaksi, etenkin perunain saanti. Hevosille ei voitu hankkia riittävästi rehua. Kauroista oli puute, heiniä ja orkia ei voitu tuoda riittävästi niiden tilanottavuuden vuoksi. Paljon hevosia kuoli uupumuksesta. Lopulla syötettiin puujauhojakin. Erikoista huolta kysyi se, miten suurella vaivalla hankittu muona saataisiin estetyksi varastoissa pahenemasta. Vajoja ja telttoja ei asemilla tietenkään ollut nimeksikään. Tästäkin minun tuli pitää huolta. Kaikkialla oli tahto hyvä, mutta vaikeuksia lisääntyi alaspäin yhä enemmän ja ne masensivat monenkin mielen lähetysten toimittamisessa oli voitettava samanlaisia vastuksia. Miesten ja hevosten terveysoloihin kiinnitin kaiken mahdollisen huomioni. Pohdin asiaa perusteellisesti niiden molempain Herrain, ylikenraalilääkäri von Kernin ja pääeläinlääkäri Gramlisin kanssa, jotka niistä olivat erikoisesti vastuunalaiset. Haavoitettujen hoito oli etenemisen aikana ollut vaikeata nyt olivat edellytykset käyneet hieman yksinkertaisemmiksi. Mutta yhä vielä jäi vastuunalaisten virastojen tehtäväksi suunnattoman paljon. Ne harvat sairashoitolaitokset, joita vallatulla alueella oli, tulivat tuskin kysymykseenkään. Koetin vaikuttaa siihen suuntaan, että kotimaahan lähetettäisiin niin suuri määrä haavoittuneita kuin mahdollista, mutta sangen kauan sain malttaa mieltäni. Lievästi sairastuneet ja lievästi haavoittuneet jätettiin myöhemmin vallatulle alueelle ja saivat ne siellä toipuessaan tehdä helppoja töitäkin. Armeijataudelta säästyimme, pilkkukuume vain silloin tällöin pikimmältään kohotti päätään. Joukkojen varjelemiseksi syöpäläisiltä ryhdyttiin toimiin ja rajoilla ryhdyttiin mitä laajimpiin varokeinoihin, ettei syöpäläisiä päässyt kotimaahan leviämään. Koko terveydenhoitolaitos oli ylikenraalilääkäri von Kernin toimeliaan tarmon ja sotilaslääkärien velvollisuuden tunnon vuoksi mallikelpoisessa järjestyksessä. Herra von Kern on filosofi. Filosofitkin voivat siis olla tarmokkaita ja toimekkaita. Hevosia vaivasivat ruvet ja räkätauti. Räkätaudista tekivät veritutkimukset lopuun, eivät sitä vastoin rupitaudista. Tämä tuotti meille sangen suuria vaurioita. Useita keinoja koetettiin, mutta vasta sodan päätyttyä löydettiin tehoisa keino. Hevosparantoloja perustettiin paljon. Eläinlääkäreillä oli runsaasti työtä. Heidän uutteruudellaan oli tärkeät seuraukset. Hevosten hoito ja majoitus ei ollut aina moitteetonta. Usein käännyin armeijan ylikomentojen puoleen ja vaadin hevosten hoidossa suurempaa huolta ja rakkautta. Vaatetuksen uusiminen, talvivaatteiden ja villavaatekappaleiden sekä kaivantojen seinäverhouksen hankkiminen synnytti Sangen ankaraa kahnausta. Minun täytyi puuttua tarmokkaasti asiaan. Lomalle alettiin laskea heti, kun se oli vähänkin mahdollista. Tämä edistyi tasaisesti sikäli kuin rautateidenkin tila parani. Kirje- ja sanomalehtilähetysten nopeuden otin erityisen tutkimuksen alaiseksi. Minulle oli tärkeää saada yhteys sotamiehen ja kodin välillä niin läheiseksi kuin suinkin. Saatoinkin auttaa asiaa. Kenttäpostilla oli sodan puhjetessa edessään pulma, jota oli mahdoton ratkaista. Siltä puuttui voimavaunuja. Kenttäpostimestari Domitslaffin johdolla se saatiin sangen nopeaan järjestetyksi ja tyydytti suuriakin vaatimuksia. Rintamantaa ja suurempiin kaupunkeihin perustettiin sotilaskoteja, joskus upseerikotejakin. Minun mielipiteeni oli, ettei tässä voitu hevillä liikoja tehdä. Itärintamalla sotamieskodit täyttivät kipeän tarpeen. Siitä on todistuksena se, että niissä käytiin niin ahkeraan kotimaa auttoi minua tehokkaasti, naiset, jotka lähtivät sotilaskoteihin, tekivät hyvän työn. Suureksi ilokseni tuttavat pastori Hoppen kautta tarjosivat keuraalisotamarsalkalle ja minulle joukkoja varten kirjallisuusvaunuja. Henkisen ravinnon hankkiminen joukoille oli meille rakas tehtävä. Suostuimme tarjoukseen sen vuoksi ilolla. Pastori Hoppe hoiti edelleenkin asiaa ja edisti sitä tarmokkaasti. Syntymäpäivänäni 1917 hän toi minulle melkoisen lahjan samaan tarkoitukseen käytettäväksi lausuen nämä syvään vakaumukseen perustuvat sanat, henki hankkii aseet ja voiton. Toivon, että kirjallisuusvaunut ovat joukkoja hyödyttäneet. Tietysti ne eivät voineet kokonaan tyydyttää joukkojen lukutarvetta syntyi paljon kenttäkirjakauppoja. Niiden oikeudet oli annettu tilketoiminimelle, jonka piti työskennellä yhdessä muiden toiminimien kanssa. Se palveli armeijaa hyvin. Kenttäkirjakaupat pitivät kaupan kaikkien puolueiden sanomalehtiä. Armeijat julkaisivat omia armeijanlehtiään, minä autoin niitä uutisten saannissa. Konserttien, teatteriesitysten ja eläväin kuvain näytäntöjen toimeenpano oli armeijain huolena, me edistimme sitäkin. Suunnattomani ponnistusten jälkeen, joita Itärintaman ylipäällikön oli täytynyt joukoilta vaatia, oli minulle rakas tehtävä nyt pitää niistä niin hyvää huolta kuin suinkin taisimme. Apulaiseni ovat minua tässäkin erittäin tehokkaasti tukeneet. Joukkojen jokapäiväistä sotapalveluselämääkään ei laiminlyöty. Opetusta edistettiin, mikäli se oli mahdollista, vaikkei perustettukaan kouluja samassa määrin kuin lännessä jo siihen aikaan perustettiin. Niemenin linnoituksia, Krodnoa ja Kounoa vahvistettiin Libauta niin ikään. Entisiä raja-asemia pidettiin kunnossa. Niiden piti olla selkänojana. Sen suurempiin töihin eivät työvoimat riittäneet. Ne tehtävät, joita huolenpitoarmeijoista minulle välittömästi tuotti, laajenivat sangen oleellisesti niiden vaatimusten johdosta, joita armeijalla ja kotimaalla oli vallattuun alueeseen nähden, sekä niiden velvollisuuksien kautta, joita huolenpito sen väestöstä tuotti. Mielelläni ryhdyinkin näihin minulle monessa suhteessa uusiin töihin ja päätin vahvasti saada aikaan jotain kokonaista. Ruku, levon aika neljä. Maa oli sodan johdosta joutunut avuttamaan tilaan, järjestystä oli vain siellä, missä jo olimme pitemmän aikaa olleet. Väestö oli osaksi vapaaehtoisesti lähtenyt kotoaan peräytyvän vihollisen edellä, osaksi oli tämä vienyt sen mukanaan. Osaksi se oli piiloutunut suuriin metsiin ja palasi nyt jälleen kotiinsa. Monet maatalot jäivät kuitenkin autioiksi. Vainjoilta ei ollut satoa vielä korjattu. Mahdotonta oli arvata, miten peltotöiden kävisi. Esivaltaa ei ollut minkäänlaista. Venäläiset hallintoviranomaiset ja venäläiset tuomarit, koko venäläinen virallinen valloittajasääty ja melkein koko kotimainen sivistyneistö oli lähtenyt maasta. Ei ollut poliisiviranomaisia, ei santarmistoa, papistolla vain oli jonkun verran arvovaltaa. Maaseutu tuli toimeen kaupungeissa, etenkin Vilnossa, Kounossa ja Krodnossa, ilmeni heti valtauksen alussa arveluttavia muonitusvaikeuksia, joiden tietysti täytyi lisääntyä ja levitä muihinkin kaupunkeihin. Lämmitykseen ei ollut riittävästi puita. Väestö asettui meitä kohtaan vierovalle kannalle saksalaisia aineksia lukuun ottamatta. Nämä, varsinkin baltilaiset, olivat ottaneet saksalaiset joukot hyvin vastaan. Lättiläinen opportunistina asettui odottavalle kannalle. Liettualainen luuli, että nyt oli hänen vapautuksensa hetki lyönyt, kun ei toivottu parempi aika paikalla tullutkaan sodan rautaisen pakon vuoksi, käänsi hän jälleen selkänsä ja kävi epäluuloiseksi. Puolalainen pysyi vihamielisenä syrjässä, sillä se pelkäsi hyvällä syyllä, että me noudattaisimme liettualaisystävällistä politiikkaa. Valkovenäläinen ei tullut kysymykseenkään, puolalaiset olivat siltä riistäneet kansallisuuden antamatta mitään sijaan. Koetin syksyllä 1915 muodostaa itselleni kuvan valkovenäläisten asuma-aloista. Niitä oli alussa kirjaimellisesti mahdoton löytää. Vasta myöhemmin selveni, että he muodostavat laajalle levinneen, mutta ulkonaisesti puolalaistuneen heimon, joka on niin alhaisella kulttuuriasteella, että sitä vain pitkällisen vaikutuksen kautta on mahdollinen auttaa. Juutalainen ei vielä tiennyt, mimmoista naamaa sen tuli näyttää, mutta se ei tuottanut meille mitään vaikeuksia ja kielenkin puolesta tulimme sen kanssa toimeen, mikä taas puolalaisten, liettualaisten ja lättiläisten kanssa oli melkein kaikkialla mahdotonta. Nämä kielelliset vaikeudet vaikuttivat sangen haitallisesti, niitä ei voi liian suuriksi arvata. Tätä alaa koskevan saksankielisen kirjallisuuden puutteessa tunsimme muutoinkin maan ja kansan oloja vain vähän ja näimme siis edessämme aivan uuden maailman. Alueella, joka oli likimain yhtä suuri kuin Itä- ja Länsipreussi, Posen ja Pommeri yhteensä, oli meidän nyt ryhdyttävä kerrassaan valtavaan työhön, kaikki oli alusta alkaen rakennettava ja järjestettävä. Ensinnäkin oli armeijan selkäpuolella rauha ja järjestys turvattava ja vakoilu ehkäistävä. Maan tuli itse elättää itsensä ja siitä oli myös hankittava elintarpeita armeijoille ja kotimaalle ja muita tarveaineita joukoillemme ja sotataloudellemme. Taloudellinen asemamme teki tämän vihollisten saaron vuoksi ehdottomaksi velvollisuudeksi. Kulttuuritehtäviin oli käytävä käsiksi niin nopeaan kuin suinkin, valtiollisten kysymysten ratkaisuun ryhtyminen olisi vielä ollut ennenaikaista. Etappitarkastajat, joiden tehtävänä ensisijassa on hoitaa vallattujen alueiden hallintoa, saivat sen täälläkin toimekseen. Etappikomendantit pitivät sotilaallisen velvollisuutensa mukaisesti maassa järjestystä yllä. Sitä varten heillä oli käytettävänään etappijoukot ja vakojaen torjumisessa avusti heitä kenttäpoliisi. Maan hallintoa varten etappitarkastajat saivat erityisen hallintopäällikön johtaman järjestön, jolla oli erikoiset valtuudet ja joka oli etappitarkastajalleen ankarasti vastuunalainen. Etappitarkastajat olivat esimiehen asemassa etappikomendantteihin ja hallintoviranomaisiin nähden. Mutta mahdotonta oli kokonaan välttää kahnauspintoja, ja missä niitä on, siellä on meillä saksalaisilla ehdottomasti kahnaustakin. Niin oli täälläkin asianlaita. Mutta lopulta tästä kaikesta kuitenkin oivallisten etappitarkastajien avulla suoriuduttiin. Kenraalit von Harbow, Madlung ja Vapaa von Seekendorf ovat hallintoviranomaisina osoittaneet taattua kuntoa. Itärintaman ylipäällikön koko alueella tuli korkeamman viraston yhdistää ja tasoittaa kaikki hallinto- ja taloudelliset kysymykset. Kenraalikuvernöörikunnalle ei ollut sijaa, puhumattakaan siitä, että se on epätarkoituksenmukainen laitos, armeijoilla piti olla oma etappialueensa. Generaalimajoitusmestarilla oli lännessä työtä ylin kyllin, hän ei voinut kiinnittää riittävästi huomiotaan itäisen rintaman ylipäällikön alueeseen. Tämän täytyi itse ryhtyä asioihin käsiksi. Etappitarkastusviranomaisten tuli toteuttaa hänen tekemänsä päätökset ja suorittaa paljon erikoistehtäviä. Kun maassa ei ollut minkäänlaista kotimaista hallintokoneistoa eikä tuomioistuimia, niin sai hallinto erikoisen luonteen. Tämä teki sille mahdolliseksi kestää 1918 vuoden marraskuussa vallankumouksen myrskyt. Luku, Levon aika, viisi. Luon vain katsauksen itärintaman ylipäällikön hallintoon ja teen sen mielelläni, sillä samoin kuin työtovereitani puhtaasti sotilaallisella alalla olen tässäkin velvollinen kiittämään apulaisiani. Työ, jota siellä yhdessä suoritimme aina erooni saakka, joka tapahtui heinäkuun lopulla 1916, oli suuri, kaunis ja saksalaisten miesten arvoinen työ. Siitä oli hyötyä ja apua armeijalle ja kotimaalle, samoin kuin maalle itselleen ja sen asukkaille. Vastuunalaiseen työhöni tarvitsin paljon apulaisia. Näitä ei kutsuttu yhdellä kertaa, vaan vähitellen sitä mukaan kuin tarve vaati sotilaallisen esikuntani rinnalle syntyi vähitellen laaja hallintoesikunta, jonka esimies oli ylimajoitusmestari kenraali von Eisenhardt-Rothe. Hänellä oli kokemusta taloudellisen elämän useilla aloilla. Hän on alttiilla innolla palvelut asiaa ja minua ja antanut herätteitä. Myöhemmin hän kenraaliintendenttinäkin oli minulle erittäin arvokas tuki. Lokakuun lopulla oli hallinto ensinnäkin ulotettava etappialueen äsken vallattuihin osiin. Läntisillä alueilla se oli jo aikaisemmin saatettu voimaan. Pitkin koko rintamaa jäi sotatoimialueeksi kaistale, joka asetettiin armeijan ylikomentojen välittömän vallan alaiseksi. Hallinnollinen järjestely oli eri etappialueilla ruvennut kulkemaan eri teitä, tässä oli saatava aikaan yhdenmukaisuutta, muutoin koneisto kävi liian monimutkaiseksi, mutta se oli varovaisella kädellä aikaan saatava. Asialle olisi muutoin koitunut vahinkoa. Tehtävän suuruuden ja hallittavan alueen laajuuden vuoksi tarvittiin hallintoon paljon miehiä, vaikka olikin säästettävä niin paljon kuin mahdollista. Joskin muutoin kannatankin sitä mielipidettä, ettei luku ole pääasia, vaan yksilöjen laatu, niin on tällä kuitenkin rajansa. Määrättyä vähintä lukua vähemmällä en voinut tulla toimeen, eikä mikään muukaan järjestämistapa olisi voinut tyytyä pienempään määrään. Kunkin yksityisen työtulokset olivat sangen hyvät ja ne vaativat täyttä miehuusvoimaa. Panin painoa siihen, että sotilaallinen luonne säilytettiin, joka luonne olikin etapitarkastuksen puitteissa ainoa mahdollinen, ja että käytettiin etupäässä semmoisia sotilassäätyyn kuuluvia miehiä, joita ei enää voitu käyttää rintamalla. Otin kuitenkin työhön muitakin kuin sotilaita. Minulle tietysti oli tärkeää koettaa saada ammattitekniikkaan perehtyneitä miehiä, sillä en voi yhtyä siihen käsitykseen, että useimmat ihmiset kykenevät hoitamaan mitä tointa tahansa. Olen usein nähnyt, kuinka pelkästään määrätty työtekniikkakin helpottaa työtä kokonaisuuden eduksi. Puhtaaseen hallintotyöhön täytyi minun ottaa semmoisiakin herroja, joilla ei ollut ammattiteknillisiä tietoja, toivossa, että selvä tahto, yleistiedot ja terve arvostelukyky korvaavat sen, mitä puuttui. Maanviljelystä ja metsiä, oikeudenhoitoa, raha-asioita, kirkkoa ja koulua varten tarvittiin ehdottomasti ammattimiehiä. Varsinkin alussa oli vaikeata hankkia tarvittavat toimihenkilöt, armeija ja kotimaa, kun niin tyystin tarvitsivat ihmisvaramme, myöhemmin, kun Itärintaman ylipäällikön hallinto oli saavuttanut jonkin verran mainetta, se kävi helpommaksi. Ilmoittautuvista pyysimme kotimaasta asianomaisilta esimiehiltä tarkkoja tietoja. Samalla tavoin hallinnolliset tai etapitarkastusviranomaiset hankkivat miehiä alempiinkin virkoihin tahdoin saada vieraaseen maahan luotettavaa väkeä. Paikkakuntalaisia käytettiin vain Kuulinmaalla ja sielläkin varovasti. Kaikki ryhtyivät heti innolla vaikeaan ja vaivaloiseen työhönsä. Työskentelimme oloissa, jotka siihen saakka olivat olleet meille kokonaan vieraat, lisäksi sodan raastamassa maassa, jossa kaikki valtiolliset ja taloudelliset siteet oli katkottu. Olimme tekemisissä vieraan väestön kanssa, johon kuului useita keskenään sotakannalla olevia heimoja, joka ei ymmärtänyt kieltämme ja joka sisimmässään oli meille vihamielistä. Mutta kaikkia meitä elähytti uskollisen ja epäitsekkään velvollisuuden täyttämisen henki, satavuotisen preussilaisen kurin ja saksalaisen tradition perintöosa. Opittuani maata paremmin tuntemaan näin vähitellen, ettei kaikkea ollut mahdollinen toteuttaa, vaan että milloin mitäkin oli muutettava. Itsestään selvää on, että siellä ja täällä oli sentään mahdollista saada parempaakin aikaan. Minun velvollisuuteni oli kuitenkin tuntemattomissa oloissa menetellä lyhyen ja tarmokkaasti. Tässäkin tapauksessa oli taloudellisissa kysymyksissä laiminlyönti suurempi paha kuin erehdys, sillä erehdys voitiin aina korjata. Vasta kun asiaan oli käsiksi käyty, saatoin arvostella sitä täysin selvästi poliittisissa kysymyksissä olisi täytynyt menetellä varovammin, mutta niihin en vielä puuttunut. Ruku, Levon aika 6. Itärintaman ylipäällikön hallittava maa ulottui etelää kohti kenraalisotamarsalkka prinssi Leopoldin etappialueelle. Nämä osat olivat ennen kuuluneet 12 armeijan läpimarssi- ja etappialueihin. Belovetsin metsäkin joutui täten itärintaman ylipäällikön hallinnon alaiseksi hallinnon jäsentely mukautui etappialueiden kaikkiin muutoksiin ja siten se kehittyi näiden kerralla. Vuoden vaihteeseen 1915-16 oli syntynyt seuraavat hallintopiirit. Kuulinmaa, Liettua, Suvalki, Vilno, Krodno, Bialystok. Myöhemmin jako muuttui, ensinnäkin Vilno ja Suvalki yhdistettiin Vilnon hallintopiirikunnaksi. Minun erottuani heinäkuussa 1916 yhdistettiin minun toivomukseni mukaisesti Vilnon ja Liettuan piirikunnat Liettuan piirikunnaksi. Grodno yhdistettiin aluksi Bialystokiin. Syksyllä 1917 sulatettiin täten suurennettu piirikunta Liettuan kanssa yhdeksi kokonaisuudeksi. Kuulinmaan ja Liettuan hallinnon päälliköt ovat olleet julkisen arvostelun alaisina. Kuulinmaalla hoiti Majuri von Gosler sangen levolliseen ja objektiiviseen tapaan hallitusta. Hän oli valtiopäiväin jäsen, ritaritilan omistaja ja entinen maaneuvos. Toiselta puolen hän sai baltilaiset, jotka olivat vuodesta 1905 olleet lättiläisiä kohtaan sangen katkeroituneet Myöntyväisemmiksi ja lättiläistenkin kanssa hänen onnistui päästä kosketuksiin ja taivuttaa heidät positiiviseen yhteistyöhön. Vielä tänä päivänä puhutaan Kuurinmaalla kiitellen ja tunnustuksella hänen oikeamielisestä ja huolekkaasta hallinnostaan. Liettuassa Everstiluutnantti Ruhtinas von Isenburg oli toimihaluinen, ehkä joskus liiaksikin. Hän oli työtarmoinen mies, joka hoiti etevästi perhetilaansa. Hän oli jo vallattujen Puolan osain hallinnossa toiminut etevästi ja oli siellä kiinnittänyt huomiotani. eversti joutui myöhemmin politiikan uhriksi. Niin kauan kuin minä olin kounossa, ei se vielä vaikuttanut hallintoon. Hänellä oli tilaisuus häiritsemättä toimia muilla aloilla ja ylläpitää suhteita silloin vielä pienen piirikuntansa väestön ja papiston kanssa. En saata ryhtyä tässä luettelemaan muiden ansiokkaiden hallintopäälliköiden nimiä. Bialystokin piirikunnassa astui etappitarkastajan, kenraali Vapaaherra von Seckendorfin persoonallisuus erikoisen jyrkästi näkyviin, hän antoi hallinnolle erikoisen leiman, piiripäällikön ja etappikomentajan sujuvan yhteistyön oli hän paremmin ja pikemmin kuin kukaan muu saanut toteutetuksi. Hallintopäälliköt olivat etapitarkastajille ja itärintaman ylipäällikölle maan hallinnosta kaikissa suhteissa vastuunalaiset. Heillä oli apunaan virasto, joka vastasi minun taloudellista esikuntaani. Hallintopiirikunnat oli jaettu piireihin, jotka olivat koltaan useinkin lännen etappialueiden kokoisia. Hallinnon painopiste oli hallintoteknillisessä ja taloudellisessa suhteessa keskitetty piiripäällikköön. Oikeudenhoitoon hänellä ei ollut mitään vaikutusta, se kulki pääasiallisesti hänen rinnallaan. Piiripäällikköjen tasalla olivat suurempien kaupunkien kaupunginpäälliköt. Piiripäällikköjen alaisia olivat pormestarit ja viranhoitajat pienemmissä kaupungeissa ja maaseudulla. Viranhoitajat puolestaan olivat paikallisten viranomaisten esimiehiä. Maanviljelysmahdollisuuksien käyttämistä varten oli piiripäälliköiden avuksi annettu erikoisia talousupseereja, joiden velvollisuutena oli valvoa maanviljelemistä ja tilain hoitoa sekä pitää huolta tuotannon lisäämisestä ja käytöstä. Toiset virkamiehet auttoivat piiripäälliköitä kaikenlaisten sotaraaka-aineiden hankinnassa. Yllä hahmotelun hallinnon yhdenmukaisuus toteutettiin eri piirikunnissa vasta vähitellen kesäkuun 7. 1916 annetun hallintoasetuksen mukaisesti. Poliisiviranomaisina oli piiripäälliköillä santarmisto käytettävänään. Hallintopiirikunnissa se oli järjestetty erityisiksi santarmiosastoiksi Itärintaman ylipäällikön alueella santarmikunnaksi. Kovin kipeästi haittasi se, ettei ollut kotimaisia poliisiviranomaisia. Saksa ei voinut luovuttaa riittävää santarmimäärää, minun täytyi sen vuoksi tulla toimeen sillä, että vanhempia miehiä rintamalta komennettiin santarmipalvelukseen. Nämä saivat erikoista opetusta ollakseen jonkin verran edes valmistuneita toimeensa. Mielellään olisi sekä erinomaisen huolellinen santarmieversti Rosus Schmidt, että minä saanut aikaan jotain parempaa. Koko laitoksella oli hätävaran luonne. Ehkä ovat yksityiset santarmit, valitettavasti kyllä, antaneet aihetta myöhemmin ilmenneeseen tyytymättömyyteen. Kuinka olisi heidän ollut mahdollista saada vieraassa maassa vihamielistä väestöä vastaan esiintyen mitään aikaan, kun heiltä puuttui riittävä kielitaitokin? Viitattakoon vain tällä yhdellä kysymyksellä kaikkiin niihin vaikeuksiin, joita saksalaisten täytyi vieraassa maassa voittaa epärehellisyyttä ja kunniatonta voittoa ei koskaan voida suvaita. Moni santarmi on hengellään maksanut uskollisuutensa taistelussa lukuisia rosvojoukkoja vastaan. Siitä olemme heille ikuisesti kiitolliset. Oikeudenkäyttö liittyi hallintoon, piiriä on puitteissa kulkien. Kukin piiri sai piirioikeutensa maan väestöä varten, meidän täytyi ne luoda, kun ei tuomioistuimia ollut minkäänlaisia piirikunnan oikeuksista tuli jonkinlaisia korkeampia oikeusasteita, ne ehkä olivat tarpeettomat. Korkeimpana asteena oli Kounon ylioikeus, jonka esimies oli senaatin presidentti Kratzenberg. Oikeuden käyttöosaston päällikkönä hänen tuli myös valmistaa hallintooikeudelliset asiat. Etappioikeuksien toimintaa eivät nämä maan oikeuslaitokset millään lailla häirinneet. Molemmat oikeusmuodot työskentelivät hyvin yhdessä ja rinnan. Hallintopiirikuntien metsänhoito oli piirijaasta riippumaton. Metsän tarkastaja asetettiin aina sen mukaan, kuinka metsää oli. Tunnetuin oli Belovetsin sotilasmetsän tarkastusvirasto. Luku, levon aika seitsemän. Täten järjestettyyn hallintoon oli puhallettava elämä, jotta se kykenisi hyödylliseen työhön. Sen ei tullut työskennellä virkavaltaisesti, vaan tarpeita silmällä pitäen. Ennakkomenettelyä, kaiken vapaan päätösvalan haudankaivajaa, ei onneksi ollut olemassa. Koko hallinnon järjestämistyössä ovat reservikapteenit von Brockusen ja vapaa. Von Gail olleet apunani. Edellinen oli ennen sotaa maaneuvos jälkimmäinen Itäpreussilaisen maayhtiön johtaja Preussin Königsbergissä. Syntyi hyvä rakennus, joka otti täydelleen lukuun vakavat tarpeet. Erikoista huomiota panimme väestön terveysoloihin. Pilkkukuumme oli monin paikoin vallalla ja sitä vastaan järjestettiin tehokas taistelu. Meidän täytyi siihen uhrata paljon lääkäreitä. Väestön rauhoittamiseksi ja maan aineellisen tilan parantamiseksi ryhdyttiin lunastamaan pakkoottokuitteja, joita joukot olivat sotatoimien kestäessä jättäneet. Tämä oli ylenmäärin mutkikas ja vaikea toimi. Tästä lähtien maksoimme kaikki käteisellä rahalla. Tahdoin näin saada tuotannon paranemaan, mikä oli minulle ylen tärkeätä ja auttaa maata. Meille oli tärkeätä päästä maanviljelystuotteihin käsiksi sekä pitää huolta säännöllisestä maanviljelyksestä ja maan ja viljelyksien hyödynannosta. Tämä kävi mahdolliseksi sen kautta, että maassa oli niin vähän asukkaita, Bausken piirissä esimerkiksi oli vain neljällä asukasta neliökilometrillä. Haluten kotimaatamme auttaa ja sen painostuksesta me yritimme viljeltävään alaan nähden liikaa. Hankimme apuun saksalaisiakin yhtiöitä, joiden apuneuvoineen tuli hoitaa viljelystä tässä harvaan asutussa maassa. Suuria tiluksia otimme omaan viljelykseemme, hankimme moottoriauroja ja kaikenlaisia maanviljelyskoneita, jakelimme siemenviljaa. Maan muokkauksessa käytettiin sotaväen hevosia apuna. Mutta pääasia oli käteismaksun ohella oikealla hintasäännöstelylläkin vaikuttaa maalaisväestöön rohkaisevasti. Myöntämämme hinnat olivat pienemmät kuin Varsovan kenraalikuvernöörin alueella, mutta ne olivat täydelleen riittävät. Otimme lukuun valtiorahastomme suunnattomat menot. Prinssi Maxin hallitus koroitti paikalla hintoja, syitä siihen en käsitä. Kiitosta ei valtiokansleri Prinssi Max siitä ainakaan saanut. Maasta saadut sadot olivat yleensä pienet ja tuottivat meille pettymyksen. Maa ei ollut salaitettu ja peltotyöt voitiin sen vuoksi aloittaa liian myöhään. Viljalajien valintaa ei toimitettu kyllin huolellisesti. Keinotekoinen lannoitus oli tuntematon. Hyviä satoja saatiin vain apilaasta ja tavallisesta heinästä ynnä rapsista ja pellavasta. Varastojen kuljetus rautatielle tai muihin kerupaikkoihin tuotti erikoisia vaikeuksia. Huonoilla teillä, pienillä yhden tai kahden hevosen vetämillä vaunuilla kuljetettuina maalaistuotteet usein viipyivät tiellä päiväkausia ennen kuin saapuivat perille. Maksoimme vedätyspalkinnoita, mutta tämän sotanäyttämän omituisuuksia voitiin vain lieventää, ei poistaa. Paljon jäi varastoihin toimittamatta. Perunankuivauslaitoksia ryhdyttiin heti hankkimaan ja olkien ja puun ravinnoksi muokkaaminen pantiin niin ikään alkuun. Siihen nähden, että kotimaan karjakanta hupeni kovasti, oli vallattujen alueiden karjakannan hyväkseen käyttäminen erikoisen tärkeätä. Tietysti sota oli sitä paljon vähentänyt. Oli pantava toimeen lasku. Tämä työ oli sangen vaikea. Eläimiä piiloteltiin kellareihin tai ajettiin metsiin, mutta vähitellen karjakanta kuitenkin saatiin lasketuksi, vaikka ei ollut olemassa mitään veroluettelua. Näin saatiin taloudenhoito vähitellen säännölliselle kannalle. Suurta huomiota kiinnitettiin vihannesten ja hedelmäen viljelykseen. Rakennettiin tehtaita marmelaadin ja säilykkeiden valmistamista varten. Sieniä kerättiin suuret määrät ja kuivattiin. Lukuisain suurien sisämaanjärvien kalastus annettiin vuokralle. Libausta käsin järjestettiin merikalastus. Kaikki, mikä suinkin ravintoaineeksi kelpasi, otettiin talteen. Kaupunkilaisväestön keskuudessa vallitsi suuri hätä talvella 1915, 16 täytyi meidän sitä lieventää jakamalla ruokatarpeita sotamuonavirastoista. Myöhemmin olot melkoisesti paranivat. Armeija sai osansa ja kotimaatakin saatoin auttaa. Muistan, kuinka Herra von Batokki kesä tai heinäkuussa 1916 pyysi minun auttamaan berliiniä, saatoinkin sen tehdä. Maan avustamiseksi sallimme valatun alueen kansallisuuksiin kuuluvain ulkomaalaisten avustuskomitean toimia, minä vain vaadin, etteivät ne apua antaessaan yksipuolisesti rajoittaisi sitä omaan kansallisuuteensa, vaan muistaisivat muitakin. Juutalaisten komiteat, joilla oli suurimmat varat ja jotka saivat niitä Amerikastakin, vaikuttivat suuripiirteisesti ja hyödyllisesti. Niiden toiminta saavutti tunnustusta ja osoitti tämän kansan lujaa yhteenkuuluvaisuutta. Ensimmäinen juutalainen kansankeittiö, joka perustettiin Kounoon, sai minun mukaani nimensä. Kenttärabbiini Rosenak pyysi siihen minulta luvan kaikissa maataloutta ja ravitsemista koskevissa kysymyksissä sain taatuilta voimilta tehokasta apua, ensinnäkin tunnetulta Herra Inhuoneen jäseneltä Majuri Kreivi Jook von Wortenburgilta, sal.hall.neuvon ratsumestari von Runkeriltä ja myöhemmin hovikamarineuvos Majuri Hekkeliltä. Hevosten oton toimittivat tietysti sotilaat. Piirikapteenit olivat siinä osallisina samoin kuin preussilainen maaneuvosto. Maan täytyi hankkia niitä meille paljon, jottei meidän tarvinnut vielä ankarammin kuluttaa kotimaan varoja. Liettualainen hevonen on pieni, voimallinen, vähän tyytyvä ja sitkeä, siitä syystä Sangen sopiva sotilashevonen. Maahan koski tietysti kipeästi, että sen varoja täten herkeämättä vahvasti kulutettiin, varsinkin jatkuva hevosten ja karjan otto. Paikalliset hallintoviranomaiset huomauttivat tätä usein, mutta minulla ei ollut muuta neuvoa kuin pitää hankintavaatimuksesta kiinni. Meidän hallitsemaltamme maalta ei vaadittu enempää kuin muiltakaan alueilta. Kotimaata itseäänkin rasittivat samanlaiset toimenpiteet. Suuri osa myöhemmin esiintyneestä vastahakoisuudesta saa selityksensä näistä välttämättömistä sotilaallisista vaatimuksista. Lienee sattunut tylyyttäkin ja tämä arvatenkin vielä lisäsi tyytymättömyyttä, se oli tietysti paheksuttavaa. Poliittis-demagoginen yllytys sitten käytti tätä tyytymättömyyttä hyväkseen sitä yhä lisätäkseen. Mieletöntä olisi ollut vääristä humanisuussyistä säästää itärintaman ylipäällikön aluetta kotimaan kustannuksella. Saksan kehittyneen maanviljelyksen vuoksi täytyi sitä paitsi vähimmänkin viljelystyön supistamisen kotimaassa vaikuttaa tuotantoon paljon vahingollisemmin kuin viljelyksen heikontumisen itärintaman ylipäällikön alueella. Raaka-aineiden hankinta oli erikoisen tärkeä tehtävä. Sekin tapahtui käteismaksua vastaan. Juutalainen oli tässä välikauppiaana korvaamaton. Toimitimme kotimaan sotataloudelle paljon vuotia ja nahkoja, kuparia ja messinkiä, lumppuja ja romurautaa ja helpotimme sen tehtävää sitenkin, että Libaossa, Kounossa ja Bialystokissa panimme käyntiin tehtaita. Vähitellen syntyi kauppaosasto, joka lopulta kehittyi sangen laajaksi, sen johto uskottiin erinomaisen kyvykkäälle ja selvänäköiselle salaneuvos Majuri Eisbergerille, josta myöhemmin tuli valtakunnan rahaston ministerialijohtaja. Suuri arvo annettiin väkälangan valmistukselle. Kapteeni Markau, joka rauhan aikana oli palvellut Algemeine Elektricitats sodassa Itärintaman kenttälennätin päällikön virastossa, oli ottanut nämä ja muitakin tehtaita tarmokkaaseen johtoonsa. Siten käytettiin kaikki voimat kutakin henkilöä kykynsä mukaan. Sotilasrautatieviranomaiset olivat Libauhun muun muassa perustaneet suuren työpajan rautatieliikenteen tarpeita varten. Raaka-aineiden hankinnan yhteydessä alkoi kauppakin vähässä määrin vilkastua. Henkilöliikenteen rajoitukset, jotka meidän täytyi saattaa maassa voimaan sotilaallisen turvallisuuden vuoksi, estivät kauppaa vapaammin kehittymästä. Runsaat metsävarat varsinkin houkuttelivat, mutta kaikki ryöstökäyttö kiellettiin varustusrakennuksiin ja ratapölkkyihin kului tavattoman paljon puutavaraa. Syntyi sahalaitos toisensa jälkeen ja samalla kuin armeijamme vähitellen hankkivat omat tarpeemme, saatoimme vielä lähettää puutavaraa länteen ja Serbiaankin. Veistopuuta lähetettiin itse Saksaankin ja väestölle annettiin puita asuntojen uudelleen rakentamiseen. Kenttälentopäällikkö rakensi Alt-Autsiin Kuurinmaalle erittäin hyvin varustetun työpajan halleja ja parakkeja varten. Ratapölkkyjä saatiin melkoiset määrät. Lämmitykseen tarvittavain polttopuiden hankkiminen oli suuri työ ja talveksi 1915-16 erikoisen vaikeakin meillä, kun ei ollut mitään ohjetta tarvittavain määräin suuruuteen nähden. Saksaan vietiin varsin melkoiset määrät selluloosapuuta ruudin ja paperin valmistusta varten. Tämän puutavaran kaupan vapautimme Sangen pian vallatulla alueella. Kotimaalle ja meille oli tästä suuri hyöty. Minua ilahutti, että saatoin helpottaa paperin hankintaa kotimaan sanomalehtien kustantajille. Niemenillä ja monilla muilla uittokelpoisilla vesillä ryhdyttiin uudelleen tukinuittoon, metsänhoitoneuvos Sutte järjesti tämän työn suuripiirteisesti. Pihkankin keruuseen kiinnitimme huomiota ja järjestimme sen näillä alueilla uudelleen ylimetsänhoitaja Kienitsin ehdotusten mukaan. Se on pitkästyttävää askartelua, mutta antaa kuitenkin loppujen lopuksi helpon ansion. Pihkan keruu kelpasi myöhemmin Saksallekin esikuvaksi. Pihkan jalostusta varten rakennettiin Kounoon tehdas. Kaikenlaisia kemiallisiakin puutuotteita valmistimme eri tehtaissa. Ja päälle päätteeksi poltimme sysiäkin. Metsänhoitoneuvos Kirchner ja monet muut metsänhoitomiehet ovat älykkään ja tarmokkaan toimintansa kautta pystyttäneet sinne itselleen muistopatsaan. Sitä, mitä metsänhoitoneuvos Majuri Eseri talouden järjestäjänä ja hallinnollisena virkamiehenä sai aikaan Belovetsin arniometsäalueella, on Saksasta moni käynyt katsomassa ja ihailemassa. hyödyksi hyödyksikäyttäminen oli joka suhteessa sangen perusteellista, mutta mikäli mahdollista se samalla säästi maata ja sen asukkaita. Valuttahuolien vuoksi oli meidän mahdotonta maksaa kaikkea Saksan rahalla. Yksissä neuvoin Saksan valtakunnanpankin ja Berliinin asianomaisten virastojen kanssa perustivat armeijan intendentti Salaneuvos Kessel ja kapteeni Königs erikoisen itärintaman ylipäällikön rahan, jota pian alettiin mielellään vastaanottaa. Saksalaisia pankkejakin toimitimme maahan antamaan sille uutta taloudellista voimaa. Koko hallintoon tarpeellisten varain toimittaminen ei ollut mikään helppo asia. Salainen ylifinanssineuvos kapteeni Tiesler, jonka erittäin selvä katse ja suuri toimitarmo ansaitsevat kiitosta, ryhtyi tähän tehtävään mitä suurimmalla taidolla. Hänen tuli laatia koko hallinnolle tarkka kustannusarvio ja samalla keksiä tulolähteet. Virkamiehiä koskeva menosääntö suunniteltiin, kuten jo mainitsin, niin niukaksi kuin mahdollista. Hallintoni eri osastojen välillä riehui aika kiivas taistelu alempien virkamiesten paikoista ja palkoista. Etappihallintojen päälliköt esittivät herkeämättä uusia vaatimuksia. Minun täytyi vaikuttaa tasoittelevasti ja sain tässä esimakua valtion finanssihallitusten huolista ja tuskista. Kun olimme onnellisesti saaneet ensimmäisen kulunkiarviomme valmiiksi, lähetettiin se Berliiniin sotaministeriöön ja ylimajoitusmestarille, siitä annettiin lausunnot ja kovien taisteluiden jälkeen se vihdoin hyväksyttiin. Tulomme perustuivat tulleihin, monopoleihin, veroihin ja valtion harjoittamiin liikkeisiin. Kaikki maksujärjestelmät olivat teknillisesti rakennettavat niin yksinkertaiselle perusteelle kuin mahdollista. Mutkikkaammat ja samalla kohtuullisemmat järjestelmät olisivat olleet kerrassaan mahdottomat toteuttaa, koska oli puute harjaantuneesta henkilökunnasta venäläisajalta, kun ei ollut minkäänlaisia esikuvia olemassa ja väestö oli tottumaton semmoisiin. Tulojen pääpaino pantiin venäläisiin oloihin nojautuen tulleihin, välillisiin veroihin ja monopoleihin. Tuontitulleja kantoivat rajalla Preussin finanssihallituksen virkamiehet mainitulle hallitukselle suoritettavaa korvausta vastaan. Armeijalle tulevista muonalähetyksistä ei tietysti otettu tullia. Tullit kohdistuivat vain niihin vähiin lähetyksiin, jotka olivat väestön kulutusta varten aiotut. Tästä lähteestä herui tuloja kylläkin niukasti. Vain selluloosalle määräsimme kohtuullisen vientitullin. Siitä ei paljoa lähtenyt. Verot tuottivat paremmin. Kapteeni Tiesler perusti savukekauppamonopolin, jonka järjestely minusta näyttää olevan finanssiteknillisesti jäljentelyn arvoinen. Paloviina, imellysaine, suola ja tulitikkukauppamonopolit järjestettiin likimain samoille perusteille. Välittömistä veroista meidän täytyi ottaa käytäntöön summittaisesti porrastettu päävero meillä, kun ei ollut minkäänlaisia tukikohtia paremman henkilöverotuksen säätämiseksi. Omaisuusveroja saatettiin voimaan maa- ja kiinteimistövero sekä ammattivero. Väestö oli yleensä veroihin tyytyväinen. Verorasitus ei ollutkaan ankara. Koko rasitus kunnalliset verot mukaan luettuina nousi tällä alueella henkeä kohti vuodessa vain 19,50 Saksan markkaan, jota vastoin se ennen sotaa oli ollut 32,75 Saksan markkaa. Koiraveroon vain ei voitu tottua. Koirat olivat vesikauhuvaaran vuoksi käyneet maanvaivaksi ja tätä vastaan oli ryhdyttävä toimiin. Kun koiravero oli tuossa suhteessa tehtävänsä täyttänyt, lakkautettiin se. Hallituksen harjoittamat liikkeet eivät aluksi tuottaneet sanottavia voittoja. Toiselta puolen siihen olivat syynä korkeat perustamiskustannukset ja korkea kuoletusina, toiselta puolen se, ettei johtavana periaatteena Saksan taloudellisen saaron vuoksi voinut olla voittojen hankkiminen, vaan niin suuri tuotanto kuin suinkin. Olen edellä esittänyt vain perusteet, lisää tulolähteitä hankittiin vähitellen. Tulos oli suotuisa. Tulokset riittivät maan hallitsemiseen ilman Saksan valtakunnan rahallista avustusta. Suurisuuntainen, mutta yksityiskohdissaan silti erinomaisen hieno työ oli suoritettu. Ruku, levon aika kahdeksan. Oikeuden käyttö oli järjestetty Haakin maasota-asetuksen mukaisesti. Tämä vaati, että asukkaat yksityisasioissa oli tuomittava maan lakien mukaan. Oli sen vuoksi ensinnäkin saatava selville, mitkä lait yleensä olivat voimassa. Tämä ei ollut helppoa niissä sekavissa venäläisissä oloissa, jotka ennen sotaa tälläkin alalla vallitsivat. Kun laeista oli päästy selville, oli ne käännettävä saksaksi, jotta saksalaiset tuomarit saattoivat niiden mukaan tuomita. En luule, että mikään muu kuin Saksan kansa menettelisi näin perusteellisesti sodassa vallatussa maassa. Siitä huolimatta ovat viholliset propagandallaan voineet leimata meidät siihen määrään hunneiksi koko maailman edessä, että me olemme voimat omat sitä vastaan. Senaatin presidentti Kratzenbergin levollinen selvyys on luonut erinomaista. Saksalainen tuomari on tuominnut täällä köyhissä, syöpäläisten vallassa olevissa liettualaisissa pikkukaupungeissa vieraiden lakien mukaan yhtä puolueettomasti ja yhtä vakavasti kuin Berliinissä omien lakiemme mukaan. Kuka kykenee tässä seuraamaan meidän esimerkkiämme? Vielä oli Majuri Altman, Preussin opetusministeriön esittelijäneuvos, väestön hyvinvoinnin vuoksi suunnitellut koululaitoksen suuntaviivat. Ne oli ylevältä kannalta laadittu ja jokainen uskontunnustus ja jokainen kansallisuus sai niissä oikeudenmukaisesti osuutensa. Tässä, kuten kaikessakin, oli hyljättävä kaikki semmoinen, mikä saattoi vaikuttaa neulanpistopolitiikan tavoin. Koulua varten ei ollut opettajia. Nostoväkeen kuuluvia koulumiehiä otettiin avuksi. Perästäpäin on meitä moitittu siitä, että he vapaaehtoisesti kouluihin kerääntyneille lapsille puhuivat vain saksaa. Opettajat eivät valitettavasti osanneet muuta kieltä. Liettuan ja Puolan kieltä puhuvia opetusvoimia oli käytettävissä vain aivan pieni määrä. Oppikirja-asiankin kiinnitettiin huomiota. Kuinka opetuskeinoilla voidaan kansallista tunnetta kasvattaa, sen osoittivat minulle useat puolalaiset oppikirjat. Niissä Danzig, Gnesen, Posen ja Vilno olivat puolalaisia kaupunkeja. Tämä seikka teki minuun yhtä syvän vaikutuksen kuin sekin johdonmukaisuus, jota Ranska osoitti kasvattaessaan nuorisoaan samalla tavalla kostosodan ajatukseen. Puolalaiset ja ranskalaiset ovat täten pitäneet itsessään vireillä voimakasta kansallistunnetta, jonka hedelmät he nyt saavat korjata. Me emme ole noudattaneet tämmöistä koulupolitiikkaa ja saamme nyt kärsiä siitä, ettei nuorisossamme ole vahvistettu voimallista kansallistunnetta. Moinen tunne on tarpeellinen, kun maan tulee suoriutua semmoisista vaikeuksista, joita me jälkeen vuoden 1914 ja varsinkin nyt olemme saaneet kokea. Tämän käsityksen hylkäävät kaikki ne, jotka asettavat ensisijaan ihmisyysihanteen. Tämä on heidän kannaltaan ymmärrettävää. Mutta tosiasiain valta puhuu heitä vastaan niin kauan kuin eivät kaikki valtiot noudata samoja periaatteita. Kipeästi tarvitsisimme nyt voimakasta kansallistunnetta. Eri uskontojen tunnustajia ei suinkaan estetty uskontoaan harjoittamasta. Menimme auliudessamme niin pitkälle, että hankimme juutalaisille vehnäjauhoja happamattoman pääsiäisleivän valmistamiseen. Kuulinmaan evankelinen papisto oli kokonaan meidän puolellamme. Liettuan katolilaisen papiston kanssa saimme pian aikaan siedettävät välit. Puolalaiskatolilainen papisto sitä vastoin oli meille vihamielinen. Tässä papiston kannassa kuvastui myös tavallaan väestön mieliala meitä vastaan, sillä erotuksella kuitenkin, että Liettuan papisto yleensä oli meitä kohtaan suosiollisempi kuin Vilnossa liettualaiset kansanvaltaiset ainekset, jotka epäselvissä pyrkimyksissään sangen pian joutuivat pettävälle pohjalle. Puolalainen papisto oli puolalaiskansallisen propagandan tuki. Venäläisen ruoskankin vallan alla se on toiminut mitä suurimmalla johdonmukaisuudella. Liettualaisia vastaan se jatkoi yhä taistelua, valkovenäläiset se jo oli nujertanut. Käsittämätöntä on, kuinka venäläiset ovat tätä sallineet. Venäläiset suvaitsivat sitä, että valkovenäläiset eivät saaneet kuulla Jumalan sanaa omalla kielellään, vaan puolaksi. Samoin kuin Itä-Galitsiassa ukrainalaisia, niin täällä heidän veljään sorrettiin papiston avulla. Koulun alalla puolalaiset ryhtyivätkin Sangen pian toimiin, he tahtoivat saada Vilnoon yliopiston, minä en siihen suostunut. Sinä aikana, jonka minä hallintoa hoidin, me olimme eri kansallisuuksia kohtaan pääasiallisesti puolueettomat. Siinä, että pidimme liettualaisia ja puolalaisia tasa-arvoisina, näkivät viime mainitut puolalaisvihaa. Tiesin kyllä hyvin, ettei puhtaasti puolueettomalla politiikalla saa ketään ystäväkseen. Tahallani pidättäydyin kansallisesta politiikasta, koska tämä voitiin toteuttaa vasta sen jälkeen, kun olimme selvittäneet suhteemme Puolaan. Valtakunnan hallitus ei ollut missään suhteessa tehnyt ratkaisevaa päätöstä, ja pidättyväisyyteni oli siitä looginen seuraus. Maan koko tilankin nähden oli poliittisten kysymysten sekoittaminen hallintoon liian aikaista. En sen vuoksi nähnyt olevan syytä pyytää valtiokanslerilta minkäänlaisia poliittisia ohjeita, annoin hänelle vain tiedon mielipiteistäni. Kullakin kansallisuudella oli sanomalehtensä, joka tietysti oli sensuurin alainen. Saksankielisenä kuului ensisijaa Kounoer Zeitungille. Sanomalehdistöä ja sensuuria varten minulla oli neuvonantajana kapteeni Bertkau. Suureen työkykyyn ja sanomalehtitekniikan hallitsemiseen hänessä yhdistyi itsenäinen ja kypsynyt valtiollinen arvostelukyky, ja hän oli minulle erittäin suureksi hyödyksi. Hän oli sitä ennen työskennellyt uusteinin kustannustoimistossa, kun taas Kounoer Zeitungin päätoimittaja, luutnantti Osman, kuului Deutsche Tageszeitungin aputoimittajiin. Lämpimän kansallistunteensa vuoksi hän oli mieleni mukainen mies. Kaikille sanomalehdille annoin sen selvän ohjeen, että niiden piti käsitellä Saksan tapahtumia valtakunnan hallituksen hengessä. Väestön en luonnollisestikaan voinut sallia ryhtyä valtiolliseen toimintaan. Se kiellettiin, kaikki kokouksetkin kiellettiin. Olojen vaatimista liikennerajoituksista huolimatta sai väestön luvan kirjeenvaihtoon määrätyssä laajuudessa. Valtakunnan postiviraston avulla järjestin maapostin. Maksumerkkeinä käytettiin valtakunnan postimerkkejä, joihin oli erikoisesti painettu leima, että ne kuuluivat itärintaman ylipäällikön alueelle. Ja vihdoin helpotimme liettualaisten ja juutalaisten yhteyttä heidän Yhdysvalloissa olevain heimolaistensa kanssa. Tyydytyksellä näimme, että olot maassa vahvistuivat ja sikäläinen elämä taas asettui säännöllisiin uriin. Saksalaisen järjestyksen rakkaus ja hänen käsityksensä terveyshoidon tärkeydestä teki tehtävänsä. Maamies ansaitsi enemmän kuin venäläisaikana. Kaupungeissa kauppa alkoi uudelleen. Väestöä johdettiin levollisella varmuudella. Asetuin tervehtimispakkoa vastaan, jonka eräs armeija oli voimaan saattanut. Väestö on nyt älyävä, että olemme toimineet oikeuden ja kohtuuden mukaan. Ruku, levon aika yhdeksän. Ne taloudelliset toimenpiteet, joihin vallatussa maassa ryhdyttiin, jäivät sotatoimien alueella sotajoukkojen huoleksi. Joukkojen vyöhykkeeseen syntyi etenkin paljon sahalaitoksia, paitsi lautain kulutusta, joka oli suuri, tarvittiin myös paljon lastuvillaa upseerien ja miesten vuoteisiin ja hevosille kuivikkeiksi asemasodan yksitoikkoisuudessa tuotti osallisuus talouselämän toimiin joukoille paljon iloa. Minua elähytti sama tunne ja olin tyytyväinen, kun saatoin isänmaatani auttaa muillakin aloilla kuin tähän saakka. Osalleni oli tullut erinomaisen viehättävä työ, joka vaati suuressa määrin huomiotani. Opin tuntemaan oivallisia ihmisiä ja sain vaikuttaa useilla aloilla, jotka siihen saakka olivat olleet minulle vieraat. Suulta tyydytystä minulle tuotti, että herrat sotilashallinnon jäsenet osoittivat minulle rajatonta luottamustaan. Minun tahtoni imeytyi koko hallintotoimeen ja sai siitä luomisen iloa. Meitä elähytti se tunne, että me työskentelimme vieraalla pohjalla Saksan tulevaisuuden hyväksi. Etenkin Kuulinmaalla tahdoimme valmistaa alaa saksalaiselle siirtolaisuudelle kielsin maan myynnin saadakseni täten perustuksen terveelle maa- ja siirtolaispolitiikalle ja ehkäistäkseni maakeinottelun. Minun mielessäni oli tällöin samanlaiset määräykset, jotka laivastomme oli hyvällä menestyksellä toteuttanut Kiautsoussa. Se mitä Itärintaman ylipäällikön hallinto oli saanut aikaan tuona lyhyenä kautena elokuun alkuun 1916, jolloin maasta lähdin, pysyy kulttuurityönä. Se oli vapaata iskusanoista, käytännöllisestä toiminnasta sitä rikkaampaa. Se kaunis lahja, jonka hallintoalalla palvelevat herrat myöhemmin antoivat minulle plessissä, on aina johtava mieleeni tämän ajan, jolloin minun keskellä sotaa oli suotu rakentaa. Tämä työ ei mennyt hukkaan, se on ainakin sodan aikana hyödyttänyt kotimaata, armeijaa ja maata itseäänkin. Onko sitten maankamaraan jäänyt siemeniä, jotka myöhemmin antavat hedelmiä, se on kovalle kohtalollemme kysymys, johon vain tulevaisuus voi vastata. Ruku, taistelu ja ahdinko itärintamalla 10. Samalla kuin itärintaman ylipäällikön toimipiirissä tehtiin hiljaista työtä armeijan ja valatun alueen hyväksi, jatkoivat sotatapaukset kulkuaan. Menestyksemme Serbiaa ja Montenegroa vastaan olivat marras ja joulukuussa 1915 aiheuttaneet neljännen isontson taistelun ja joulun aikaan samana vuonna Itävalta-Unkarin rintaman eteläosaa vastaan venäläisten hyökkäyksen, jota kesti aina tammikuuhun 1916 saakka. Molemmat päättyivät siten, että liittolaisemme torjui vihollisen täydellä menestyksellä. Molempien ylinpäin armeijan johtojen oli nyt tehtävä päätöksensä vuoden 1916 sotaretkeä varten. Molemmat yrittivät päästä hyökkäyksen avulla ratkaisuun. Saksan ylin armeijan johto aikoi hyökätä Verdunia vastaan, Itävalta-Unkarin armeijan ylikomento Tirolista-Italiaan. Koko itärintaman täytyi tämän vuoksi luovuttaa pois joukkoja ja ryhtyä torjumaan varmuudella odotettavia venäläisten hyökkäyksiä. Verdun oli strategisesti oikein valittu hyökkäyskohdaksi. Tämä linnoitus oli aina ollut erittäin arka hyökkäysaukko meitä vastaan ja se uhkasi tavattomasti selkäpuolen yhteyksiämme, kuten syksy 1918 oli mitä räikeimmin osoittava. Jos olisi onnistunut valloittaa edes Maasin oikean rannan varustukset, niin olisi sekin meille ollut täysi menestys. Strateginen asemamme länsirintamalla ynnä joukkojemme taktiliset elinehdot saint Mihielin kaaressa olisivat suuressa määrin parantuneet. Hyökkäys alkoi helmikuun 20. ensimmäisenä ja varsinkin ensi päivinä se joukkojemme loistavain ominaisuuksien vuoksi menestyi erinomaisesti, mutta se tehtiin kapealla alalla ja jotenkin pian pysähtyi. Maaliskuun alussa oli maailmalla vielä eheänä vaikutus saksalaisten voitosta Verdunin edustalla. Itävalta-Unkarin armeijan hyökkäyksen Tirolista ylä-Italiaan piti tapahtua vasta huhtikuun lopussa ja toukokuun alussa. Tirolin huonojen rautatieolojen vuoksi täytyi valmistuksiin ryhtyä jo Sangen varhain. Jotta hyökkäys Verdunia vastaan kävisi mahdolliseksi, täytyi saksalaisen itärintaman lähettää länteen raskasta tykistöä. Ylin armeijan johto oli muuten kutsunut taas takaisin Serbiasta sinne lähetetyt divisioonat. Itävalta Unkarin armeijan ylikomento taas oli heikontanut tuntuvasti itärintamaa Italian rintaman hyväksi. Kummallekin hyökkäykselle täytyi sitten käydä niin, ettei ensimmäistä menestystä voitu voimain puutteen vuoksi edelleen kehittää. Verdunin luona ei ehkä olisi aivan paljon tarvittu, jotta olisi päästy meille edes johonkin määrään edulliseen päätökseen, hyökkäys, kun sentään oli taktillisesti rajoitettu. Hyökkäys Italiaa vastaan sen sijaan suurena sotatoimena oli sitä laatua, että sen todellinen menestyminen edellytti jo alun tuntuvasti enemmän voimia kuin yleensä oli käytettävänäkään. Tämä tunne lieneekin ollut syynä siihen, että itärintamaa niin tuntuvasti heikonnettiin, vaikka se venäläisten melkoisen ylivoiman vuoksi epäilemättä oli vaarallista siinäkin tapauksessa, että Italiassa olisi saatu ratkaiseva voitto. Näyttää siltä, kuin venäläisten talvihyökkäyksen onnellinen torjuminen olisi saanut Itävalta-Unkarin pitämään itseään turvattuna. Olisiko molempain ylimpäin armeijan johtojen ollut mahdollista joko ryhtyä toisiin sotatoimiin taikka tehdä Italiaa vastaan yhteinen hyökkäys, sitä en voi arvostella. Sodan ratkaisua ei missään tapauksessa ollut mahdollinen saavuttaa Italian rintamalla. Ratkaisu oli lännessä, Ranskassa siellä saatoimme esiintyä kyllin voimallisina vasta, kun venäläinen oli nujerrettu. Ajatukseni suuntautuivat Romaaniaan. Siitä riippui, kummalle puolelle vaaka kallistui. Sen aikeista oli päästävä selvyyteen. Jos se olisi meihin liittynyt vaikkapa vain painostuksestakin, olisi samalla Venäjän armeijan sivusta ratkaisevasti kierretty. Täällä oli mahdollinen saada suuria aikaan. Jos taas romaania meidän painostuksemme johdosta kääntyi ententen puolelle, niin sitten hän tiesimme, miten meidän oli meneteltävä. Saatoimme toimia ilman ajan hukkaa ja joukoilla, jotka meillä silloin oli paikalla. Balkanilla ja vähän Aasian sotanäyttämöillä neliliitto oli puolustuskannalla. Ainoastaan Bagdadin eteläpuolella kenraalisotamarsalkka von der Goltz valmisteli iskua englantilaisia vastaan Kut Amaran luona. Turkin asema oli melkoisesti parantunut ententen luovuttua Kallipolin yrityksestään. Mitä entente aikoi tehdä 1916 ennen kuin Ranskan armeijan täytyi keräytyä Verdunin luo, siitä minulla ei ole tietoa. Näytti siltä, että se itse valmisteli kaikilla rintamilla suuria hyökkäyksiä niin kuin luonnollista olikin. Venäläisten etenemisellä Armeeniassa, josta oli keväällä 1916 seurauksena Trapetsuntin ja Ertserumin valloitus, ei ollut strategista merkitystä. Venäläisillä oli turkkilaisiin verraten suuri ylivoima ja edullinen asema. Englantilaisten toimenpiteet Persiassa, Mesopotamiassa ja Siinain niemellä eivät myöskään tarkoittaneet Turkin armeijan tuhoamista, vaan ainoastaan paikallisia valloituksia brittiläiselle maailmanvallalle. Ruku, taistelu ja ahdinko itärintamalla 11. Saksan hyökkäys Verdunia vastaan sai Italian armeijan maaliskuun viidentenä ryhtymään Isontson hyökkäykseen. Tämä tapahtui siis paljon ennen Itävalta-Unkarin suunnittelemaa hyökkäystä ja jäi jälleen tuloksettomaksi. Venäjänkin armeija astui näyttämölle. Hyökkäys, jonka venäläiset maaliskuun jälkipuoliskolla tekivät itärintaman ylipäällikön varustuslinjoja vastaan, ei suinkaan ollut pelkkä kevennysyritys. Se oli taistelua ratkaisusta ja siksi jo alun pitäen suunniteltukin. Käskyt, joita löydettiin, puhuvat vihollisen karkoituksesta valtakunnan alueelta. Maaliskuun alusta saakka meille saapui tietoja hyökkäyksestä, jota suunniteltiin Vilnoa vastaan. Smorgonin itäpuolelle huomattiin koottavan joukkoja. Todennäköistä oli, että Smorgonin vilnon suunta oli kysymyksessä. Väinänlinnasta ja Jaakobstantistakin saapui tietoja, että hyökkäystä valmisteltiin. Ryhdyttiin vastatoimiin. Näytti siltä, että alku vielä oli melko kaukana. Päätin sen vuoksi lähteä kahdeksi päiväksi Berliiniin perheasioissa ja Preussin prinssin Joakimin häihin, Prinssi oli syksystä 1914 ollut esikuntamme uskollinen jäsen. Olin siellä maaliskuun 11 ja 12 päivän ja sain sinne tietoja, joiden mukaan hyökkäys näyttikin alkavan tuota pikaa. Tuntui rauhoittavalta, kun jälleen olin saapunut takaisin kounoon. Jo 16 päivänä venäläinen aloitti rumputulensa, ei kuitenkaan Smorgonin luona, kuten olimme odottaneet, vaan Vishjev ja Narotsijärvien kannasta kohti, Sventsianin, Postavin kapearaiteisen radan kahden puolen ja Väinänlinnan lounaispuolella. Tykistötaistelu oli voimakkaampi kuin Itärintamalla koskaan ennen oli ollut ja sitä jatkui 17. päivänä. 18. alkoivat jalkaväen hyökkäykset ja niitä jatkui keskeytyksin maaliskuun loppuun saakka. Venäläisten aikomus oli katkaista pohjoinen siipemme koulun suunnalla ja samalla tehdä toisaallakin hyökkäys, joten se saataisiin järkkymään. Jälkihyökkäyksellä se sitten oli Niemenin pohjoispuolitse työnnettävä rannikkoa kohti. Suunnitelma oli suuremmoinen. Katkaisemisen piti alkaa sillä, että rintamastamme leikattaisiin pois kappale molempain hyökkäysten avulla järvikannaksen ja postavin väliltä Sventsianin suunnassa. Rintamakappale oli leveä ja hyvin valittu. Meillä ei olisi ollut niin paljoa reservejä, että olisimme voineet sen jälleen sulkea. Ja kun rautatieyhteys Narotsjärven kanssa oli niin huono, rataa vasta parhaillaan rakennettiin, oli niiden lisäksi vaikea päästä taistelutantereelle. Jos vain aukko saatiin tehdyksi, seurasi jatko itsestään, tie kounoon päin oli vapaa. Hyökkäykset kauempana pohjoisessa olevaa rintamaa vastaan tehtiin Drisvieti-järven eteläpuolella Vitsin luona ja niiden lähtökohtana oli pääasiallisesti Väinänlinnan ja Jaakobstadin sotavarustukset. Maaliskuun 18. ja 20. ensimmäisen päivän välisellä ajalla oli 10. armeijan asema arveluttava, venäläisen ylivoima mieslukuun nähden valtava. 21. päivänä venäläinen saavutti järvikannaksella menestyksen, joka tuntui meihin kipeästi, ja postavin länsipuolellakin sen rynnäkkö saatiin vain vaivoin pysäytetyksi. Maa oli pehmennyt, vesi, joksi lumi oli sulanut, oli suoperäisellä seudulla kokoontunut lammikoiksi, tiet olivat kerrassaan pohjattomat. Apujoukot, joita kymmenennen armeijan ylikomento ja me kaikella kiireellä toimitimme hätään, pääsivät Vilnon Väinänlinnan radalta soilla kahlaten vain hitaasti etenemään. Suunnaton jännitys valtasi kaikki, miten nyt oli käyvä. Mutta venäläinen, jonka hyökätessään oli kuljettava vielä pahemman maan poikki kuin mitä meidän asemillamme ja niiden selkäpuolella oli, uupui. Kun venäläisten hyökkäys 26 päivänä saavutti uudelleen huippukohtansa, olimme me pääasiassa jo päässeet ahdingosta. Scholzin armeijaryhmän ja kahdeksannen armeijan asema oli yhtä vaikea. Vitsin luona täytyi Henkihusaaribrigaadin laajoihin asemiin hajoitettuna torjua vihollisen joukkorynnäköt. Se teki sen loistavasti. Kauempana pohjoisessa Väinänninnan luona vihollisen hyökkäykset olivat erikoisen itsepintaiset. Vanhimmistakin ikäluokista muodostetut divisioonat taistelivat yhtä alttiisti kuin heidän nuoremmat toverinsa heidän rinnallaan. Jaakobstantin luona rintama oli erikoisen ohuesti miehitetty, mutta siellä seisovat länsipreussiläiset rykmentit tekivät velvollisuutensa. Vihollisen hyökkäykset raukesivat. Jo maaliskuun lopulla venäläisten hyökkäys alkoi laimentua. Se tukautettiin suohon ja vereen, kuten silloin liioittelematta sanottiin. Venäläisten tappiot olivat erinomaisen suuret. Meidän vielä hyvin harjoitetut urheat joukkomme, joilla oli riittävä luku upseereja, olivat osoittaneet etevämyytensä huonosti harjoitetun venäläisen armeijan massataktiikkaa vastaan. Taistelevain joukkojen rasitukset olivat maata peittävän syvän vesikerroksen ja kylmän kostean sään vuoksi sangen suuret. Itärintaman ylipäällikön linjat olivat ensimmäisestä suuresta puolustustaistelusta suoriutuneet hyvin. Ylemmälle johdolle tämmöinen taistelu on vain näennäisesti vähemmän jännittävä kuin hyökkäystaistelu, tosiasia on, että se vielä enemmän koskee hermoihin. Ylemmän johtajan tulee tyytyä siihen, että hän saa ajoissa reservit paikalle, sitä varten tietenkin tulee ensin olla reservejä. Niitäpä on vaikea toimittaa, kun ylikomennon on pakko kaiken aikaa elää kädestä suuhun, kuten meidän laitamme oli. Ei ole helppo päättää, miten reservejä on siirrettävä, niin kauan kuin ei vihollisen hyökkäyssuunnasta olla ehdottomasti selvillä ja kuitenkin niitä on siirrettävä, muutoin ne tulevat liian myöhään. Ja lisäksi on Sangen vaikea vaatia alemmalta johdolta reservien luovutusta niin kauan kuin se itse uskoo joutuvansa hyökkäyksen alaiseksi. Luottamussuhde, jossa Everstiluutnantti Hoffman ja minä olimme armeijan ylikomentojen kysymyksessä oleviin viranomaisiin, sai aikaan, että nämä vakavat kysymykset ratkaistiin ilman kahnauksia armeijaen onneksi. Huhtikuun alussa kaikki asettui. Huhtikuun 20.80. armeija valloitti oivallisesti valmistetulla, suurilla tykistövaroilla tuetulla hyökkäyksellä maaliskuun taistelussa Visjev ja Narotsjärvien välillä menetetyn alueen takaisin. Se oli itärintamalla ensimmäinen taistelu, jossa käytimme länsirintamalla tavaksi käyneitä tykistötaistelukeinoja. Tulos oli hyvä. Varustausimme siihen, että venäläinen jatkaisi rintamallamme suurhyökkäystään. Armeijat järjestettiin ja reservit erotettiin. Ylimmän armeijan johdon toimesta saimme Itävalta-Unkarin armeijan rintamalta saksalaisia divisioonia. Toukokuun kuluessa näytti olevan odotettavissa uusia hyökkäyksiä Riian siltavarustuksesta ja Smorkoninkin seuduilta. Ryhmityimme sen mukaan, ajattelimme hyökkäystä itsekin. Sen johdosta, että meillä oli niin heikot voimat, täytyi meidän rajoittua paikalliseen hyökkäykseen Rian luona, päämääränä meille hankaluutta tuottavan siltavarustuksen valloitus. Toukokuun lopulla kävi hänen majesteettinsa luonamme. Keisari kävi kaikkialla Itärintaman ylipäällikön alueella. Kenraalisota marsalkka ja minä seurasimme häntä matkoilla. Kävimme mitaussakin. Saksalaisia vaikutelmia, jotka siellä sain, en unohda milloinkaan. Kaikki herrat, jotka ensi kertaa kävivät Baltikumissa, saivat saman vahvan vaikutelman, siellä on kappale kotimaatamme. Kesäkuun alussa juhlimme menestystä, joka Saksan laivastolla oli ollut Skagerrakin taistelussa, sekin oli tämän sodan suurtöitä ja puolueettomain valtain kantaan sillä oli vaikutusta. Valitettavasti masensin menestyksen tuottamaa iloa tapausta koskeva tiedonanto, joka ensin ilmoitti tappiot pienemmiksi, sitten suuremmiksi. Ruku, taistelu ja ahdinko itärintamalla 12. Olin lämpimällä harrastuksella seurannut sotalaivastomme toimia. Siihen oli rauhan aikana kiinnitetty suuret varat. Sen oli nyt armeijan rinnalla täysipätöisenä taistelutekijänä oteltava voitosta ja suojeltava meitä Englannin kulistusyritykseltä. Englannin osanotto sotaan tiesi meille sitä, että taistelua Englannin historiallisten traditioiden mukaisesti käytäisiin keskusvaltain koko väestöä vastaan, pitämättä lukua voimassa olevasta kansainoikeudesta ja inhimillisyyden laista. Alun pitäenkin oli selvää, etteivät risteilijämme voisi pitää vallassaan avointa valtamerta. Välimeren divisioona lähti Konstantinopoliin. Itä-Aasiassa ja Tyynellä merellä menetti risteilijä eskaaderimme tukikohtansa, kun japanilaiset ryhtyivät toimiin Kiautsouta vastaan, jonka varusväki puolusti urhoollisesti tätä menetettyä asemaa. Eskaaderin täytyi palata kotimaan satamiin. Koronelin taistelu marraskuun ensimmäisenä ja Falklandin saarien joulukuun kolmantena 1914 olivat risteilijä voitto, ahdinko ja loppu, ne täyttävät jokaisen saksalaisen sydämen ylpeydellä ja syvällä haikeudella. Risteilijämme ja apuristeilijämme ovat miinoillaan saastuttaneet vihollisen vedet ja silloin tällöin tehneet valtameren viholliselle epävarmaksi. Saksalaisen uhkarohkeuden ne saattoivat suureen kunniaan, ratkaisevaa ne eivät voineet saada aikaan. Siitä huolimatta eivät niiden teot ole menneet hukkaan. Nekin rohkaisevat saksalaista. Bosporissa oli Välimeren divisioona enimmäkseen tuomittu toimettomuuteen ententen luovuttua hyökkäyksestä Konstantinopolia vastaan. Vihollisen ylivoima Mustalla merellä ja Välimerellä oli suuri. Itävalta-Unkarin laivastolta puuttui toimintahalua. Kun Italia oli julistanut sodan, se teki vain vähäpätöisiä partioretkiä sen itärannikolle. Itämerellä olivat voimasuhteet semmoiset, että saksalaisen kauppalaivaliikkeen jatkaminen oli mahdollista. Tällä oli sodan käyntiin nähden erittäin suuri merkitys malmia, kun voitiin tuoda Ruotsista. Pitämällä Itämeren vapaana laivasto on täyttänyt osan tehtävästään ja samalla tehnyt Itärintaman ylipäällikölle mahdolliseksi yhteyden aikaansaamisen Saksan Itämeren satamain ja Liban välillä, mikä oli mitä tärkeintä tarveaineiden lähetyksen vuoksi kuurinmaalla oleville joukoillemme. Itämeren länsiosa jäi laivastollemme harjoituskentäksi. Sotalaivastomme pääosa oli Pohjanmerellä, tukikohtanaan Elben Suu, Helkolanti ja Wilhelmshaven. Meidän olisi sodan alussa tullut aivan erikoisesti pyrkiä sillä taisteluun, kuten suuramiraali Tirpitskin tahtoi, vaikkei hän saanut tätä tahtoaan toteutumaan. Vain sillä tavalla olisimme voineet tehdä tyhjiksi vihollisen toimenpiteet, joista emme voineet itsellemme muodostaa selvää kuvaa. Jälkeen 1910 ja 1911 vuosien Englannin laivastoharjoituksien merkit viittasivat siihen, että Englanti suunnitteli laajaa saartoa. Tämä ei ollut kansainoikeuden kanssa sopusoinnussa, ja se voitiin toteuttaa vain sillä ehdolla, että puolueettomat vallat, etenkin Yhdysvallat, olivat sitä kohtaan suopeat. Englanti karttoi meritaistelua. Brittienkin olisi pitänyt rohjeta siihen ryhtyä. Traditio, voimasuhteet ja sotatilanne vaativat sitä väkipakolla. Jos Englanti olisi taistelun voittanut, olisi se voinut ratkaisevasti katkaista malmintuontimme Ruotsista, emmekä me olisi mitenkään voineet ryhtyä niin laajaan sukellussotaan, että se olisi käynyt Englannille vaaralliseksi. Mutta Iso-Britannia säilytti valtiollisista syistä laivastonsa taistelua Saksan laivaston kanssa se piti vaarana, joka olisi voinut maksaa sen mahtiaseman maailmassa, liittolaisten kesken ja omassa valtakunnassakin. Eivät mitkään muut syyt, kuten telakkain puute itärannikolla, minkä vuoksi ei vaurioita olisi taistelun jälkeen voitu kyllin nopeasti korjata, tunnu vakuuttavilta. Se, ettei Englanti taisteluun ryhtynyt, ei ole kunnian lehtisen muutoin niin ylpeälle laivastolle. Meritaistelulla, joka elokuun 28.914 taisteltiin Saksan mutkassa Helgolannin ulkopuolella, ei ollut strategista merkitystä. Uhkarohkeus viehätti risteilijöitämme toimeen. Laivastomme oli edelleenkin yrittelijäämpi kuin vihollisen. Ammuimme moneen kertaan Englannin rannikkoa, joka ei vuosisatoihin ollut nähnyt vihollista tammikuun 24.1915 oli moinen hyökkäysretki johtanut Doggerbankin taisteluun. Sotalaivastomme pyrkimys saada Englannin laivasto taisteluun niin lähellä rantojamme kuin mahdollista sai selvän muodon amiraali Siirin johtaessa avomerilaivastoamme. Toukokuun 30. ensimmäisenä hänen onnistui saada taisteluaikaan. aikaan. Häntä ei arveluttanut, vaikka hän olikin kaukana sotalaivastomme tukikohdista. Vihollisen laivaston pidättyväisyyden vuoksi kävi epätodennäköiseksi, että merilinnoituksiamme uhattaisiin. Niiden sotavarusväet voitiin viedä muuanne. Niistä muodostettiin meriväen osasto, jota Antu Erpenin valloituksen jälkeen käytettiin Flanderin rannikolla. Osia niistä taisteli rohkeasti maarintamallakin. Sillä välin oli helmikuun 4. 1915 aluksi suuramiraali von Tirpitsin neuvoa vastaan, hän kun piti ajankohtaa vielä liian varhaisena sukellussota vihollisen kauppalaivoja vastaan alkanut Englantia ympäröivässä saartovyöhykkeessä. Sukelluslaivain luku oli sangen pieni, minä en käsitä, mitkä syyt siihen vaikuttivat. Tosin siitä, mihin sukelluslaivat kelpasivat, päästiin selville vasta sodassa sitä mukaan kuin niiden miehistöt saavuttivat yhä enemmän menestystä ja samalla yhä enemmän kokemustakin. Helmikuun neljäntenä julistettu sukellussota ei päässyt täyteen voimaansa, se johtui siitä, että se valtiollisista syistä oli yksipuolisesti rajoitettu vain vihollisen kauppalaivoja vastaan. Pian sitä supistettiin vielä muillakin rajoituksilla, jotka saattoivat sen täydellisesti lamaan. Rusitania-jutun jälkeen se nukahti täydelleen. Lopulla marraskuuta 1915 ja helmikuussa 1916 se virkosi uudelleen vähäksi aikaa. Höyrylaiva Sussexin tuhosta maaliskuun 24.1916 oli seurauksena, että Saksa toukokuun 4.1916 selitti sen jälkeen käyvänsä kauppasotaa vain merisaalisasetuksen mukaisesti. Näin sukellussota oli lakkautettu. Sukellussodan pelossaan vastustajamme ovat häikäilemättä leimanneet sen kansainoikeuden vastaiseksi ja epäinhimilliseksi taistelukeinoksi. Omituinen väite siihen nähden, kuinka entente on pysyväisesti oikeutta rikkonut. Uudet sotakeinot synnyttävät uusia kansainoikeusnormeja. Sen Yhdysvallatkin myönsivät Englannille huhtikuun 5.1915 antamassaan nootissa. On niin ikään olemassa arvovaltaiselta taholta annettu lausunto amiraali Sir Percy Scottin sanat, jotka Times julkaisi heinäkuun 16.1914 ja joilla on ratkaiseva merkitys. Amiraali kirjoittaa. Semmoinen julistus Miina ja sukellusvenesaarosta olisi minun mielestäni aivan paikallaan, ja jos sen voimaan astuttua englantilaiset tai puolueettomat laivat jättäisivät sen huomioon ottamatta ja koettaisivat saaron murtaa, niin ei voitaisi sanoa, että ne liikkuisivat semmoisilla rauhallisilla asioilla, joista Lordi Sydenham puhuu, jos ne sitä yrittäessään upotettaisiin. Niin ei tätä voitaisi leimata raakuuteen ja merirosvouteen palaamiseksi niiden mustimmassa muodossa. Kieltämätön sotilaallinen oikeutemme oli sukellussotaan nähden säätää semmoisia määräyksiä, joita pidimme soveliaina saattaaksemme sotatarkoituksemme sopusointuun ihmisyyden vaatimusten ja puolueettomain oikeuksien kanssa. Löysimme oikean tien, eikä mikään arvostelu voi tätä muuttaa. Tulevaisuuskin on sen osoittava. Heti sodan alussa Englanti oli kansainoikeutta loukkaavin toimenpitein alkanut nälkäsodan Saksaa ja Itävalta-Unkaria vastaan. Kuristus ja nälkäsaaron piti heikontaa ruumista ja samalla kypsyttää mielet propagandan myrkylle vastaanottaviksi. Englannilla oli vielä toinenkin päämäärä, taistelulasta vastaan, joka oli äidin kohdussa, jotta Saksassa syntyisi fyysillisesti voimaton rotu. Se oli kamalaa taistelua, jota kammottavampaa ei voi ajatella. Englanti toimi tiukan johdonmukaisesti, kuten jo usein ennenkin julman historiansa kuluessa. Asteettaisesti menetellen ja päämäärästään tietoisena Englannin hallitus elokuun 20. ja lokakuun 29. 1914 annetuilla order in kaunsileillaan ynnä erikoisilla taloudellisilla ja sotilaallisilla toimenpiteillä lakkautti kaiken välittömän tuonnin meritse Saksan satamiin. Kaiken tuontikaupan puolueettomain maiden kautta ja lopulta puolueettomain maitten omainkin tuotteiden tuontikaupan. Kaiken huippu oli se, että Pohjanmeri marraskuun toisena 1914 julistettiin sota-alueeksi. Sen kautta Pohjanmeren pohjoiset tuloväylät täydelleen suljettiin ja puolueettomain meriliike pakotettiin kulkemaan kanaalin kautta aivan läheltä Englannin rannikkoa ja edelleen Pohjanmeren poikki yhtä ainoata tietä ja kuitenkin Englanti oli sodan alussa selittänyt, että se periaatteessa tunnusti Lontoon deklaration toimintansa normiksi, ja sen kanta ennen sodan syttymistäkin oli ollut aivan toinen. Sota-aluejulistuksellaan se oli nyt julkisesti lausunut, ettei se enää katsonut sitoviksi niitä määräyksiä, jotka kaappaussodasta merisaalissääntöjen mukaan olivat voimassa, vaan piti kaikkia, väkivaltaisiakin toimenpiteitä merenkulkua vastaan oikeutettuina sota-alueella. Siten Saksa saarettiin, vaikkei lainpätevää saartoa ollutkaan. Merisotaoikeuden kannalta katsoen se oli tehoton jo senkin vuoksi, ettei Englanti kyennyt Itämerellä estämään liikettä. Helmikuun 4. 1915 annettu Saksan saartoaluejulistus ei ollut muuta kuin englantilaisen menetelmän mukainen toimenpide. Siitä Englanti sai aiheen ruveta yhä koventamaan taloudellista taisteluaan keskusvaltoja vastaan. Maaliskuun 11.1915 päivätyllä niin sanottu saartokäskyllään se määräsi, että jokainen Saksasta tuleva tai sinne menevä laiva oli otettava takavarikkoon. Kaikki Saksaan menevät tai sieltä tuodut tuotteet ja samoin kaikki saksalaisten omistamat ja saksalaista alkuperääkin olevat tuotteet, vaikka ne olisivat puolueettomainkin omaisuutta, olivat siitä alkaen puolueettomistakin laivoista anastettavat. Tämäkin oli kuulmatonta oikeuden alistamista vallan alle. Englanti puolusti itseään sillä, että sen menettely oli vastapakkotoimi sukellussotaa vastaan, joka helmikuussa 1915 oli pantu alkuun. Tämä kanta menetti perustuksensa, kun Saksa Sussex-tapauksen jälkeen juhlallisesti luopui sukellussodasta semmosenaan. Englannin olisi nyt, jos se olisi tahtonut menetellä omain sanainsa mukaisesti, myös tullut lakkauttaa niin sanottu saartonsa, kun ei syytä vastatoimiin enää ollut olemassa. Mutta sitä se ei ajatellutkaan. Merisaarto jatkui muuttumattomana edelleen. Kesäkuun 7.1916 päivätyllä Oode in Councililla Englanti lopullisesti sanoutui irti Lontoon selityksestä. Samalla poistettiin muodollisesti nekin määräykset, joita annetuista vakuutuksista huolimatta ei oltu todenteolla koskaan noudatettu. Kansainoikeuden rikkomiselle oli saatava vain pätevyys. Englannin jatkuvan kansainoikeuden loukkaamisen saimme mekin tuntea itärintamalla, ja se se lopulta oli hankkiva ententelle Saksasta voiton, Yhdysvallat, kun sen hyväksyivät sekä ennen omaa sekaantumistaan sotaan että sen jälkeenkin ja kun Euroopan puolueettomat vallat olivat Englannin pakkovallan alaisia. Ruku, taistelu ja ahdinko itärintamalla 13. Saksalaisten hyökkäys Verdunin kimppuun ei johtanut ratkaisevaan tulokseen. Toukokuussa se oli saanut ensimmäisen suuren uuvutustaistelun luonteen, jossa ihmisiä ja sotatarpeita joukoittain käyttäen yhä samalla paikalla taisteltiin ratkaisusta. Länsirintaman muilla osilla oli rauhallista. Toukokuun 15. oli vihdoin Itävalta-Unkarin hyökkäys Italiaa vastaan alkanut. Alussa sen oli suotu saada kaunista menestystä. Se tunkeutui Asiakon arsieron linjalle saakka mutta jo kuukauden lopulla saattoi huomata, että tarmo alkoi tyrehtyä. Makedonian ja Turkin rintamilla oli levollista. Mesopotamiassa vain taisteltiin. Kut -el Amara valloitettiin huhtikuun lopulla. Kenraalisotamarsalkka von der Goltz ei saanut enää nähdä tätä menestystä, jota hän oli valmistellut. Vähää ennen hyökkäystä hän kuoli pilkkukuumeeseen. Idässä Itävalta-Unkarin rintaman kohdalla ilmeni paikallisten hyökkäysten oireita, kun taas Venäjän armeijan päävoimat yhä olivat saksalaisten rintaman edessä valmiina käymään sen kimppuun. Entente valmisteli valtavaa iskua vaarallisinta vastustajansa Saksan armeijaa vastaan. Lännessä oli Sommen luona ryhdyttävä hyökkäämään. Idässä tuli venäläisen tällä kerralla hyökätä siten, että pääpainostus tuli Baranovitsin, Smorgonin ja Riian suunnalta. Niillä taisteluilla, jotka kesäkuussa alkoivat Lutskin, Tarnopolin ja Deniestrin luona Itävalta-Unkarin armeijan rintamalla, oli aluksi etupäässä mielenosoituksen luonne. Saksalaista rintamaa vastassa oleviin painostuskohtiin koottiin ja käytettiin paljon suurempia voimia kuin alussa Lutskia ja Bukovinaa vastaan. Vasta yllättävän suuri menestys hyökkäyksessä Itävalta-Unkarin joukkoja vastaan sai venäläisen luopumaan suurhyökkäyksestä Itärintaman ylipäällikön joukkoja vastaan ja jatkamalla hyökkäystä Baranovitsin suuntaan siirtämään toimintansa painopisteen Itävalta-Unkarin joukkoja vastaan. Kuta vastustuskykyisemmäksi saksalainen rintama osoittautui, sitä enemmän venäläinen siitä luopui, sitä valtavammin se heittäytyi heikompaa vastustajaansa Itävalta-Unkarin armeijaa vastaan Pripjetin ja Karpaattien välillä. Tämän taistelutilanteen johdosta täytyi Itärintaman ylipäällikön armeijaa yhä enemmän heikontaa, jotta eteläisempiä rintamia voitiin vahvistaa. Näin alkoi läheinen taktillisten toimien yhteys generaalisotamarsalkka Bayerin prinssi Leopoldin armeijaryhmän ja itärintaman ylipäällikön armeijaryhmän välillä ja myös saksalaisen ja itävalta-unkarilaisen rintaman välillä. Voimassa oleva johdonjärjestely oli kyllä tyydyttävä niin kauan kuin oli levollista, mutta ei niissä tilanteissa, jotka saattoivat venäläisten hyökkäyksistä kehittyä. Nopea toiminta oli tässä tarpeen. Kiertotie molempain saalevillessä tai Plessissä ja Tesenissä olevain armeijan johtojen kautta saattoi tuottaa ajanhukkaa, joka ei milloinkaan ole oikeutettu. Jo maaliskuun suuressa hyökkäyksessä oli johdon jako vaikuttanut häiritsevästi. Kaanaukset oli vältetty vain siten, että me toimimme niin oivallisesti yksissä neuvoin kenraalisotamarsalkka Bayerin prinssi Leopoldin armeijaryhmän ja hänen alleen kuuluvan Vorsin armeijajoukon kanssa. Siitä ajasta saakka ei enää poistunut päiväjärjestyksestä ajatus, että itärintama oli saatettava yhteisen ylikomennon alaiseksi. Ensinnäkin tuli kysymykseen viime mainitun armeijaryhmän alistaminen itärintaman ylipäällikön johdon alaiseksi. Mutta kun oli saatava aikaan jotain kokonaista, kuten sota aina vaatii, niin tuli itärintaman ylipäällikön saada johtoonsa koko rintama lahdesta Karpaatteihin saakka katkeria opetuksia tarvittiin ennen kuin tästä tuli tosi. Ulkonaiset seikat, joilla ei ollut asian kanssa mitään yhteyttä, vaikeuttivat ratkaisua. Varsinkin oli Itävalta-Unkarin armeijan ylikomenun vaikea sulattaa ajatusta, että sen taktillinen johtovalta Itävalta-Unkarilaisten joukkojen yli tuli rajoitetuksi. Kaikissa johtovalan järjestelyissä oli tämä ylikomento pitänyt kateellisesti kiinni Itävalta-Unkarilaisesta kannasta, jonka mukaan oli kartettava Saksan sotilaallisen ylivallan varjoa. Saksan puolelta asetettiin aina jyrkkään etualalle vain puhtaasti sotilaalliset vaatimukset. Kesäkuun neljäntenä alkoi venäläisten hyökkäys Itävalta-Unkarin rintamaa vastaan Lutskin itäpuolella, Tarnopolin luona ja heti Deniestrin pohjoispuolella. Hyökkäyksiä ei tehty mitenkään ratkaisevalla ylivoimalla. Tarnopolin eteläpuolisissa seuduissa sen torjui vaivatta Kreivi von Botmer, joka kenraali von Linsingenin jälkeen oli saanut saksalaisen eteläarmeijan johtoonsa, mutta molemmissa toisissa kohdissa venäläisten menestys sitä vastoin oli täydellinen. Kummallakin kohdalla venäläinen murtautui syvälle Itävalta-Unkarin armeijan rintamaan. Mutta vielä arveluttavampaa oli, että Itävalta-Unkarin joukot olivat osoittaneet niin kovin vähäistä vastustuskykyä, asema itärintamalla oli siten yhdellä iskulla käynyt erinomaisen vakavaksi. Vaikka itse otaksuimme saavamme kestää hyökkäyksen, varustimme kuitenkin paikalla divisioonia lähtemään etelään. Generaalisotamarsalkka Bayerin prinssi Leopoldin armeijaryhmä, jonka asema oli samanlainen, menetteli samalla tavalla. Saksan ylin armeijanjohto karsi kumpaakin armeijaryhmää sangen tuntuvasti ja lähetti divisioonia lännestäkin. Sommen taistelu ei silloin vielä ollut alkanut. Itävalta-Unkari luopui vähitellen hyökkäyksestään Italiassa ja lähetti niin ikään joukkoja itärintamalleen. Italian armeija kävi silloin hyökkäykseen Tirolia vastaan. Sotatilanne oli kerrassaan muuttunut. Pian sen jälkeen alkoi Sommen taistelu ja myöhemmin seurasi Romaanian sodanjulistus, joten asema muuttui vielä epäsuotuisammaksi meille. Saksan ylin armeijan johto näyttää toivoneen, että vihollisen murto Lutskin luona voitaisiin vastahyökkäyksellä korjata, kuten meidän myöhemmin onnistui tehdä marras ja joulukuussa 1917 Keimbrein luona, kun taas Deniestrin syvä läpimurto oli pysäytettävä. Lutskin luona venäläisen hyökkäys vyöryi nopeasti eteenpäin Itävalta-Unkarin armeijan vastarinnan kokonaan rauetessa ja saapui koveliin vievää rautatietä Stokhodille saakka. Ensimmäiset saksalaiset apujoukot sekaantuivat peläytymiseen. Stosodin varteen rautatien kahden puolen muodostui vähitellen uusi saksalainen rintama. Se oli kosketuksissa Styrin luo jääneiden Itävalta-Unkarilaisten joukkojen kanssa. Länttä kohti venäläinen oli seurannut vähemmällä tarmolla, vaikka siellä oli tarjolla suuri voitto. Vihollisella oli kuitenkin paikalla liian vähän joukkoja käyttääkseen tilannetta hyväkseen. Lyöty Itävalta-Unkarin armeija saattoi koota jäännyksensä Saturtsi Kisielin linjalle heti Tosodin länsipuolelle. Luonnollista oli, että Lutskin eteläpuolella vapautuneen Itävalta-Unkarilaisen siiven täytyi väistyä jyrkkään taapäin, jottei se tulisi tuhotuksi sielläkin Brussilovilta puuttui voimia tarmokkaaseen jälkihyökkäykseen. Edelleen saapuvat apujoukot vahvistivat rintamaa Kovelin, Lutskin radan kahden puolen, saaden kauempana etelässä tuekseen neljännen armeijan ja muodostivat vahvan hyökkäysryhmän Korosouvin seuduille lounatta kohti peräytyneen siiven taa. Jännitetty tilanne ei sallinut odottaa kaikkien apujoukkojen saapumista ja ryhtyä yhtenäiseen hyökkäykseen, vaikka Linsingenin armeijaryhmä tavan takaa pyrkikin siihen. Vastahyökkäyksillä, joita etupäässä saksalaiset joukot tekivät kesäkuun jälkipuoliskolla ja heinäkuun ensipäivinä, oli vain paikallista menestystä. Deniestrillä oli venäläisten hyökkäys murtanut kenraali von Plantzer Baltinin itävalta-unkarilaiset divisioonat koillisesta Oknan, Salesysykin itäpuolella, Sniatynin suuntaan ja Sangen pian joen eteläpuolella vallannut melkoisesti alaa, Sernovits menetettiin. Kesäkuun loppuun mennessä venäläinen oli saavuttanut Deniestrin Plumatsin, Kolomiin, Kimpolunsin linjan ja parhaillaan tunkeutui siitä edelleen Karpaattien solia kohti. Deniestrin eteläpuolella oli itävaltalainen rintama, joka joen ja Romaanian rajan välillä Sernovitsin itäpuolella alkuaan oli vain kapea, venynyt moninkertaiseksi. Sen vuoksi olivat pitkät uudet linjat nyt aivan ohueen miehitetyt. Erinomaisen huonojen rautatieyhteyksien vuoksi oli sinne sangen vaikea viedä apujoukkoja. Saksalaisiakin joukkoja lähti Deniestrille ja Karpaateille. Ne tulivat itärintaman ylipäälliköltä ja lännestä. Niin paljon kuin vereksiä divisioonia saapuikin, ne tuskin riittivät rintaman tueksi. Näin ollen eivät vastahyökkäykset olleet paikallaan. Joukkomme tosin yrittivät niitä, mutta niiden täytyi jäädä tuloksettomiksi. Pelkkä puolustautuminen olisi täällä alun pitäen ollut oikeampaa. Mutta venäläistenkin täytyi voittaa erinomaisen suuria kuljetusvaikeuksia selkäpuolellaan, eivätkä he siksi voineet toimia voimakkaasti. Tästä oli Itävalta-Unkarin armeijalle enemmän apua kuin sen omasta vastarinnasta. Kun liittolaisemme olivat osoittaneet Denjestrin eteläpuolella täydellistä voimattomuutta, täytyi kenraali Kreivi von Boltmerin tyytyä heinäkuun alussa peräyttämään oikea siipensä putsatsista aina Koropietsin suupuoleen saakka. Muutoin armeija oli torjunut venäläisten kaikki hyökkäykset, vaikuttamalla erinomaisesti alaisiinsa Itävalta-Unkarin joukkoihin. Kun venäläisten iskut Itävalta-Unkarin armeijaa vastaan vielä saavuttivat ensimmäistä alkumenestystään ja suurin osa itärintaman ylipäällikön ja kenraalisotamarsalka Bayerin prinssi Leopoldin reserveistä jo oli lähtenyt liittolaisten rintamalle, alkoi kesäkuun kolmantena toista ylenmäärin voimakas venäläisten hyökkäys Vuorsin armeijaa vastaan. Tämä hyökkäys meni kerrassaan myttyyn. Taistelu oli tavattoman ankara. Armeijaryhmän ja kenraali von Warsin oli täytynyt luovuttaa reservinsä. Tähän aikaan yhä vielä otimme lukuun sen mahdollisuuden, että saisimme kestää hyökkäyksen Smorkonin luona taikka, kuten jälleen näytti maaliskuun vanhoilla taistelutantereilla ja Riian luona. Täällä oli venäläisellä edelleenkin sangen vahvat voimat. Siitä huolimatta vähensimme joukkojamme niin paljon kuin suinkin taisimme voidaksemme auttaa kauempana etelässä olevia armeijoja. Ne siirsimme pitkää rintamaamme varten pataljoonia taapäin varaväeksi. Muodostin reservejä rekryyttikutsunnoistakin, vaikka olinkin selvillä siitä, että tämä olisi vain pisara kuumille kiville, jos venäläinen jossain saavuttaisi todellista menestystä luottamus siihen, että joukkomme kestäisivät asemien ohuesta miehityksestäkin huolimatta, oli rajaton. Jännityksemme kiihtyi sitä mukaan kuin tapaukset kehittyivät. Alussa venäläinen ei vielä ollut tuntuvasti vähentänyt joukkojaan rintamamme edessä. Sen täytyi päättää, kävisikö todella kimppuumme vai käyttäisikö hyväkseen ja varmentaisi etelässä saavuttamaansa menestystä. Sille oli tietysti sanomattakin selvä, että me ja Itävalta-Unkari lähettäisimme sinne apujoukkoja. Ratkaisevaan taisteluun se pyrki Itävalta-Unkarin rintamalla, mutta sillä oli reservejä niin paljon, että se saattoi käydä ankarasti meidänkin rintamamme kimppuun ja ainakin estää meitä lähettämästä etelään vielä uusia joukkoja. Saksalaisten ja Itävalta-Unkarilaisten joukkojen saapuessa Lutskin kaaren kehälle, Denjestrille ja Karpaateille ja kesäkuun jälkipuoliskolla melkein kaikkialla tehdessä paikallisia hyökkäyksiä, vei venäläinen apujoukkonsa läpimurtokohtiin ja sai saksalaisten osittaishyökkäykset vastahyökkäyksillä lakkaamaan. Heinäkuun puolivälissä vihollinen pakotti katkerain taisteluiden jälkeen, joissa itävalta-unkarilaiset joukot jälleen osoittivat heikkoa vastustuskykyä saksalaiset Lutskin kaaressa luopumaan alkusaavutuksista. Se tunkeutui luunattakin kohti, styriä ylöspäin ja pääsi etenemään. Kenraali von Boehm-Ermollin oli pakko viedä vasen siipensä ja keskustansa takaisin Galitsian rajalle. Mutta Lutskin mutkassa vihollisen hyökkäys seisautettiin. Deniestrin eteläpuolella venäläinen vielä pääsi etenemään Karpaatteja kohti sillä aikaa kuin molemmissa pääpolttopisteissä näin taisteltiin, tekivät venäläiset voimallisia hyökkäyksiä Itärintaman ylipäällikön asemia vastaan Narots ja Vishjev välillä ja Smorkonin luona kenraalisotamarsalkka prinssi Leopoldin armeijaryhmää vastaan Paranovitsin koillis ja eteläpuolella ja von Linsingenin armeijaryhmää vastaan Styrin kaarta kohti. Kreivi Boutmerinkin rintamalla oli taisteluja. Valtava kamppailu oli käynnissä suurimmalla osalla Itärintamaa heinäkuun alussa, samalla kuin Englanti ja Ranska sommen luona saavuttivat ensimmäisen menestyksensä. Me kestimme hyökkäyksen ja monipäiväisen taistelun jälkeen torjuimme sen tuloksettomiin. Kun Vorsin armeijaryhmään kuuluvain Itävalta-unkarilaisten joukkojen kohdalla tapahtui rintaman murto, lähetimme sinne kaikki vaivoin säilytetyt reservimme rintamaa tukemaan, se kestikin heinäkuun kahdeksannesta alkaen taistelut täällä laimenivat. Venäläisen hyökkäyksellä Styrin kaarta kohti Lutskin pohjoispuolella oli täydellinen menestys. Itävalta-Unkarin joukot antoivat monin paikoin murtaa rintamansa, apuun tulleet saksalaiset joukot joutuivat täälläkin vaikeaan asemaan, kenraali von Linsingenin täytyi heinäkuun seitsemäntenä vetää vasensiipensä Stosodin taa. Myöskin kenraalisotamarsalkka Bayerin prinssi Leopoldin oikeanpuolisen armeijaryhmän, Pripietin eteläpuolella olevan Kronaun armeijaryhmän, täytyi väistyä sinne. Tämä oli itärintaman suurimpia ahdinkotilanteita. Toivo, että itävalta-unkarilaiset joukot kestäisivät varustamattomalla Stosod-linjalla, oli sangen heikko. Teimme sen rohkean teon, että yhä vieläkin vähensimme joukkojamme. Kenraalisota Marsalkka Bayerin prinssi Leopoldkin menetteli samoin. Vaikka venäläisten hyökkäykset saattoivat alkaa uudelleen milloin tahansa, venytettiin linjoja yhä vieläkin ja vapautettiin siten rykmenttejä tukemaan Kovelin koillis- ja itäpuolella Linsingenin armeijaryhmän vasenta siipeä. Jos tämä vieläkin peräytyisi, niin olisi aavistamatonta, miten kävisikään. Nämä olivat sanomattoman vakavia päiviä, luovutimme pois kaikki, mitä meillä oli, ja tiesimme tarkkaan, ettei meitä kukaan auttaisi, jos vihollinen kävisi meidän kimppuumme. Ja niin todella tapahtui. Venäläinen hyökkäsi erittäin suurella voimalla heinäkuun 16. aivan väinäjoen länsirantaa Rian siltavarustuksesta. Ensi rynnäkössä se pääsi etenemään. Kului raskasta jännityksen aikaa ennen kuin ahdinko täälläkin joukkojen urhoollisuuden ja kahdeksannen armeijan huolellisen johdon kautta saatiin voitetuksi. Johdon täytyi jo työskennellä yksityisillä pataljoonilla ja pattereilla. Nämä taistelut eivät vielä olleet päättyneet, kun heinäkuun lopulla jälleen ilmeni varmoja merkkejä siitä, että vihollinen aikoi jatkaa hyökkäyksiä Baranovitsin luona ja Stokhodia vastaan pitkin sen koko pituutta. Huolen ahdistamina odotimme niitä. Joukot olivat uupuneet ainaisista taisteluista ja niiden täytyi puolustaa pitkiä rintamia, itävalta-unkarilaiset joukot olivat menettäneet kaiken luottamuksen omiin voimiinsa ja tarvitsivat kaikkialla saksalaisten tukea. Stosodiin saakka saatoimme nähdä tarkoin aseman, kauempana etelässä ei kuva ollut yhtä selvä. Tiesimme vain, että kenraalieversti von Boehmermolikin odotti nyt Brodyn luona hyökkäystä ja että venäläinen Denjestrin ja Karpaattien välillä jatkoi hyökkäystään kaikella voimallaan ja kauempana vuoristossa tunkeutui harjannetta kohti eteenpäin. Kuin kallio hyökyvässä meressä oli kenraali Kreivi Botmer pääasiassa torjunut vihollisen jatkuvat hyökkäykset. Selvää oli, että venäläinen parhaillaan kokosi voimia valtavaan iskuun, kun taas me edelleen vuodatimme runsaasti vertamme sommella ja Itävalta-Unkarin armeijaa ahdistettiin ankarasti Italian rintamalla. Ilmassa oli ukkosen tuntua, hermojen toiminta oli jännitetty äärimmilleen. Ruku, taistelu ja ahdinko itärintamalla 14. Niinä raskaina ja ylen jännittävinä päivinä, jotka kesäkuun alusta pitäen olimme kounossa eläneet, olimme ylimmän armeijan johdon kanssa mitä lähimmässä yhteydessä. Olimme uupumatta huomauttaneet, kuinka välttämättä oli saatava itärintamalla yhtenäinen ylijohto voimaan. Tosinhan oli miten kuten tultu näinkin toimeen, mutta samalla oli kuitenkin käynyt ilmi, että reservien siirtely tapahtuisi ehdottomasti vähemmin kahnauksin, jos vain yksi tahto vallitsisi itärintamalla. Jo kesäkuun lopulla olimme kenraalisotamarsalkka ja minä kutsusta käyneet Plessissä selvittämässä mielipiteitämme itärintaman oloista. Meidän täytyi myöntää ne Sangen vakaviksi. Luonnollisestikin otimme taas puheeksi yhtenäisen ylijohdon ja huomautimme samalla, että oli välttämätöntä sekoittaa vielä perusteellisemmin Itävalta-Unkarilaisiin joukkoihin saksalaisia. Itärintaman ylipäällikön linjoille voitiin taas levollisiin kohtiin sijoittaa Itävalta-Unkarin joukkoja. Erikoisesti tehostimme sitä, että Itävalta-Unkarin armeijan, varsinkin jalkaväen, opetuksen tuli tapahtua todella uuden aikaisten perusteiden mukaisesti. Matkamme Plessiin ei ylijohdon järjestämiseen nähden tuottanut tuloksia. Vastarinta oli liian luja. Ydin armeijan johto päätti sen sijaan lännestä ja idästä Itävalta Unkarin rintamalle luovutettavasta väestä muodostaa kolme uutta divisioonaa. Niiden tuli olla elokuun alkupuolella valmiina Puolassa. Pyydetty saksalaisten ja Itävalta-unkarilaisten divisioonain vaihtaminen pantiin alkuun. Ne saimme taisteluiden rantelemään Itävalta-unkarilaisen jalkaväkidivisioonan, joka vaihdettiin 10. armeijan kymmenteen maanpuolustusdivisioonaan. Tämä lähetettiin paikalla kenraali von Linsingenille. Toista itävalta-unkarilaista divisioonaa, joka oli luvattu, ei taistelun ahdingossa enää voitu luovuttaa. Itävalta-Unkarin armeija oli järjestänyt mieshukan korvaamisen sillä tavalla, että kuhunkin jalkaväkirytmenttiin, kaikkiin samalla kertaa, liitettiin määrätyn väliajan kuluttua täyteväistä muodostettu niin sanottu marssipataljona. Usein nämä pataljoonat liitettiin rykmentteihin taistelupataljooniksi. Rykmenteissä, jotka eivät olleet kärsineet ensinkään mieshukkaa, oli joskus viisi tai kuusikin pataljoonaa kolmen sijasta, kun taas toisten miesluku oli kovin pieni. Tasoitus oli saatava aikaan, joka kuitenkin Itävalta-Unkarin armeijan kansallisuuksien moninaisuuden vuoksi oli sangen vaikea suorittaa. Edelleenkin jäi joukko-osastoihin epätasaisuutta. Arveluttavampaa oli, että jalkaväen marssipataljoonain opetus oli aika lailla puutteellista. Se johti aina suuriin vankilukuihin. Näiden marssipataljoonain opetukseen meidän täytyi puuttua. Teimmekin sen. Sotamiesaines huomattiin tällöin hyväksi ja kelvolliseksi. Itävalta-Unkarin armeijan upseeri oli Veltto eikä ollut kasvatettu yhtä ankaraan velvollisuuden tuntoon kuin saksalainen upseeri. Heinäkuun 27. meidät kutsuttiin vielä kerran Plessiin. Sanoma Brodyn menetyksestä, joka mainittuna päivänä saapui, sai Itävalta-Unkarin armeijan ylikomennon osaksi luopumaan entisestä kannastaan. Se suostui siihen, että kenraalisotamarsalkka von Hindenburg sai ylipäällikkyyden aina Brodyn saakka etelässä. Kenraalien Kreivi Boutmerin ja von Plantzer Baltinin armeijat muodostivat jo armeijaryhmän, jonka komentaja arkkiherttua kruununprinssi oli, kenraali von Siegt esikunnan päällikkönä. Me jäimme Saksan ylimmän armeijan johdon ylipäällikkyyden alaisiksi. Arkkiherttua Kaalen armeijaryhmä oli edelleen, kuten ennenkin, Itävalta-Unkarin armeijan ylikomennon alainen. Ei vieläkään oltu voitu ponnistella niin pitkälle, että olisi saatu aikaan eheä päätös. Joka tapauksessa tämä järjestely tarjosi niin olennaisia etuja, että pidin sitä suurena edistyksenä. Palasimme aluksi kounoon. Sanoin jäähyväiset paikoille, joissa olin elänyt rauhallisen työn onnellisen ajan ja lopuksi ankaran ahdistuksen hetkiä. Monta uskollista työtoveria jätin hallintoon. Sotilasesikunta jäi entiselleen. Olin ehdottanut, että ensin kävisimme tähän asti sen Itävalta-Unkarin rintaman armeijan ylikomentojen luona, voidaksemme muodostaa tilanteesta oman mielipiteen. Uuden päämajan suhteen emme vielä olleet mitään päättäneet. Kounoon jääminen ei tullut kysymykseen, se oli liian kaukana pohjoisessa. Toistaiseksi ajoimme asua junassamme. Kenraali von Eichhornille luovutettiin Scholzin armeijaryhmän ja kahdeksannen armeijan armeijajoukon komento, hän pysyi samalla edelleen kymmenennen armeijan ylikomentajana. 12 armeija joutui kenraalisotamarsalkka Bayerin prinssi Leopoldin armeijaryhmän komennon alaiseksi. Ruku Itärintaman ylipäällikkyys laajennettuna elokuussa 1916 -1. Elokuun kolmantena tai neljäntenä olimme koverissa, generaali von Linsingenin päämajassa. Hänen esikuntansa päällikkönä oli Eversti Hell, joka sitä ennen oli ollut kymmenennen armeijan esikunnan päällikkönä. Hän oli ryhtynyt heinäkuussa uuteen toimeensa ja oli näissä niin sanomattoman vaikeissa oloissa oikea mies oikealla paikalla. Itärintama oli taas kokenut raskaita päiviä. Venäläisten valtava hyökkäys oli sillä välin alkanut taistelujen loppua oli mahdoton arvata. Joukot olivat kovin rasittuneet. Vaihtomahdollisuuksia oli vain aivan ahtaissa rajoissa. Itärintamalla oli liian paljon joukkoja, joissa oli hyvin vanhoja ikäluokkia. Niitä emme mielellämme sijoittaneet tärkeimmille taistelupaikoille. Kun taistelut Rian luona olivat jo laimenemaan päin, ryhtyi venäläinen 25. päivänä Baranovitsin pohjoispuolella uudelleen hyökkäämään kohdassa, missä se otaksui kohtaavansa Itävalta-Unkarilaisia joukkoja ja missä se oli aikaisemmin saavuttanut menestystä. Sen saavutuksia oli kuitenkin jo saksalaisella vastahyökkäyksellä supistettu. Hyökkäykset, jotka venäläinen 25. ja 27. päivänä teki suurella raivolla, olivat jääneet kokonaan tuloksettomiksi. Von Linsingenin armeijaryhmän kohdalla olivat taistelut jatkuneet heinäkuun toiselle puoliskolle saakka. Ne eivät koskaan täydelleen lakanneet. Armeijaryhmä oli lujilla. Rintama ei ollut vahva. Heinäkuun 28. oli venäläisten suuri hyökkäys pitkin Stosodiokea alkanut ja se oli kuulumattoman ankarana kestänyt elokuun ensimmäisen iltaan saakka. Venäläinen oli kerännyt moninkertaisen ylivoiman ja tappioistaan huolimatta yhä uudelleen uudistanut yrityksensä. Monessa kohdassa oli tilanne jo ollut sangen arveluttava. Saksalaisten maanpuolustusjoukkojen täytyi työntää takaisin Itävalta-Unkarilaisten joukkojen linjoihin tunkeutunut vihollinen saksalaistenkin joukkojen täytyi ohuine linjoineen peräytyä. Tappiot olivat suuret. Lopulta rintama kuitenkin voitiin säilyttää, kun kaikki voimat ponnistettiin. Taistelu oli levinnyt pohjoiseenkin Gronaun armeijaryhmän kohdalle, joka pitkälle matkalle venytettyinen heikkoinen voimineen puolustautui voimakkaasti ja mallikelpoisen tyynesti. Vähäisiä reservejään se käytti äärimmäisellä huolella ja aina siltä vielä jonkin verran riitti kenraali von Linsingeninkin äärimmäisen vasemman sivustan tukemiseksi. Tämän ylikomenon mieliala oli luonnollisestikin sangen vakava, mutta järkähtämättömän luja. Oltiin täydelleen selvillä siitä, että venäläinen uudistaisi pian suunnattomista tappioistaan huolimatta hyökkäyksensä ja jatkaisi niitä pitkän aikaa. Väkeä vihollisella riitti, mutta se käytti sitä säälimättä. Semmosella taktiikalla se ei ohuita linjojamme vastaan saavuttanut mitään menestystä. Armeijaryhmän ylikomento toivoi edelleenkin voivansa vallita tilannetta. Kovelissa näin kenraali von Bernhardinkin, joka komensi Kovelista Lytskiin ja Sarniin vieväen ratain viereistä ja välistä rintamaa intomielisen sotilaan, jonka hehkuva isänmaanrakkaus täytti. Illalla olimme Vladimir Vorynskissa neljännen Itävalta-Unkarilaisen armeijan komennon luona, joka kuului von Linsingenin johtoon. Tämä armeija oli kauttaaltaan vahvistettu saksalaisilla joukoilla. Ylipäällikkö, kenraaliversti von Tertsanski, hermostunut herra, oli ylen arka itävaltalaisille tulevasta arvosta ja tuotti kenraali von Linsingenille paljon vaikeuksia. Söimme hänen luonaan. Marssipataljonat muodostivat kenraalisotamarsalkan kunniaksi kujanteen asemalta aina ruokailulaitokseen saakka. Sotamiehet tekivät hyvän ja reippaan vaikutuksen. Kenraali von Tertszanski lausui silloin ihmeellisen peittelemättä ajatuksensa itävalta-unkarilaisten joukkojen käytöksestä viimeisissä taisteluissa. Saamamme kuva ei ollut ilahduttava. Seuraavana aamuna olimme Lembergissä, toisen itävalta-unkarilaisen armeijan komennon päämajassa. Lembergin kauneus ja sen saksalainen ulkonäkö hämmästyttivät minua. Siinä suhteessa se oli kerrassaan Krakovan vastakohta, sillä viime mainitulla on kauttaaltaan puolalaisen kaupungin leima. Kenraali von Boem Ermolissa ja hänen esikunnan päällikössään kenraali Bardolfissa tutustuimme selvänäköisiin ja oikein arvosteleviin sotilaihin, joiden kanssa yhteistyö oli aina ilo kaikille saksalaisille viranomaisille. Joukkojensa vähästä vastustuskyvystä he olivat täysin selvillä, heinäkuun lopulla tapahtuneiden venäläisten hyökkäysten jälkeen armeija oli viety Brodyn ja Serethin Latvain taa. Molemmat herrat olivat iloissaan, kun saatoimme luvata, että heille lähipäivinä toimitettaisiin yhdistetty saksalainen joukkoosasto. He uskoivat varmaan, että vihollinen jatkaisi hyökkäystä. Armeijan ylikomennon toveripiirissä vietimme vielä muutamia tunteja ja erosimme siitä vakuutettuina, että se itse oli täydelleen tehtävänsä tasalla. Mutta venäläisten odotettavan hyökkäyksen vuoksi täytyi meidän valmistua siihen, että rintamalla syntyisi vakava ahdinko, meidän, kun oli mahdoton toimittaa sinne ajoissa apujoukkoja. Lembergissä puhuttelin kenraali von Sektiäkin, jonka mielipiteen mukaan arkkiherttua Kaarlen armeijaryhmän asema etenkin Deniestrin eteläpuolella oli sangen vakava. Venäläinen oli työntynyt voimallisesti Plumatsin, Ottynian länsipuolella oleviin asemiin ja osaksi jo noussut Karpaattien harjanteelle Tataarisolan ja Romaanian rajan välillä. Tämän armeijaryhmän kohtalo oli meille elämän ja kuoleman asia, sen arveluttavan aseman täytyi tietenkin meillekin tuottaa raskaita huolia. Jos armeijaryhmä Denjestrin eteläpuolella vielä edelleen peräytyi, niin veti se mukanaan vasemmankin siipensä ja myöhemmin myöskin laajentuneen itärintaman oikean siiven. Tämän armeijaryhmän tila meidän piti alati ottaa lukuun, vaikkei se kuulunutkaan meidän johtoomme. Ja me autoimmekin sitä. Parhaillaan oli sinne matkalla lännestä Unkarin kautta ylimmän armeijan johdon toimesta lähetetty ensimmäinen jalkaväkidivisioona, joka jo talvella 1915 oli karpaateilla taistellut. Mielummin olisin vienyt sen vuoriston pohjoispuolelle. Sangen epätodennäköistä oli, että venäläinen tunkeutuisi rintamamme ja Moldaun välitse karpaateille kiertääkseen äärimmäisen oikean siipemme selkäpuolen yhteydet olivat siihen aivan liian huonot. Tämä vaara ei koskaan voinut koitua kovin suureksi. Oli aina mahdollista ajoissa ryhtyä toimiin sitä vastaan Unkarin uskomat omista rautatieoloista huolimattakin. Mutta Tesenissä Itävalta-Unkarin armeijan ylikomento pelkäsi venäläisten hyökkäävän Unkariin. Sieltä tulevat avunhuudot painoivat enemmän kuin sotilaalliset syyt. Paluumatkalla Brest-Litovskiin, jossa ensiksi ajoimme juninemme viipyä, puhuttelimme vielä kenraali von der Marvitsia ja Litzmannia, jotka nyt Linsingenin armeijaryhmään kuuluen johtivat saksalaisista ja itävalta-unkarilaisista joukoista yhdistettyjä ryhmiä. He pitivät asemaansa kovin vakavana, jos venäläinen jatkaisi hyökkäyksiään, ja siihen he uskoivat, ja perustelivat käsitystään kuvauksilla viime taisteluista. Kenraali von Marvitz oli samoin kuin kenraali Litzmankin oiva sotilasluonne ja pelkäämätön johtaja, jolle joukkojen hyvinvointi ja niiden opetus olivat sydämen asia. Kaikkialla oli meille veisattu samaa virttä, idässä oli ahdinko yhä edelleen mitä ankarin. Olin tehtäväkseni ottanut rintaman vahvistamisen ja Itävalta-Unkarin armeijan opetuksen. Epätietoista oli, missä määrin tämä minulle onnistuisi. Luku Itärintaman ylipäällikkyys laajennettuna kaksi. Päämajamme junassa brest asemalla ei ollut kovinkaan loistava. Asuimme harvinaisen vaatimattomasti. Puuttui työhön tarvittavia huoneita. Suuret kartatkin jo kokonsa vuoksi asettavat vaatimuksia ja sitä paitsi oli kirjoittamistakin. Ihmettelin, kuinka eversti Hoffman tuli toimeen niin sanotulla salongillaan, vielä vähemmän tilaa oli muilla herroilla, ja sitä paitsi aurinko pahtoi armottomasti vaunujen kattoja ja teki olon sietämättömäksi. Päätin sen vuoksi muuttaa junasta pois niin pian kuin suinkin ja ehdotin kenraalisotamarsalkalle juuri Brest-Litovskia päämajaksi. Esikuntaherramme valtasi lievä kauhistus täydelleen poroksi palanut kaupunki ei yleensä tullut kysymykseenkään, sitadelli oli kuin pieni vankila. Linnoituksen komenantti oli siihen järjestänyt asuntonsa ja työhuoneensa, mutta työvoimien puutteessa ei hän ollut voinut vähäkään raivata sitadellissa. Kaikki oli autiota, umpeen kasvanutta, pitkään aikaan ei oltu tehty mitään, nokkoset olivat kasvaneet valtavan suuriksi. Ilma oli kosteata ja ummehtunutta. Parakkeja oli, mutta niissä ei ollut ainoatakaan huonekalua. Mikään ei auttanut, päätös oli tehtävä. Annoin määräykset, että päämaja oli järjestettävä sitadelliin. Tietysti viipyi kauan aikaa ennen kuin kaikki oli valmiina ja me pääsimme junasta. Oleskelin Brestissä mielelläni enkä sitadellista sen koommin lähtenyt harvinaisen kauniit pitkät pajut, joiden oksat riippuivat syvälle linnan läpi juokseviin vesiin, ja muutamat lyhyet lehtokujat antoivat kaikille ystävällisen leiman. Linnoituksen ulkopuolella oli kaikki autiota, karut, mutta niin ylen tärkeät rautatiet ja poltettu kaupunki tarjosivat sangen vähän viehätystä. Annoin raivata parakkeja ympäröivät pensaikot, jotta ilma pääsisi seiniin ja saattaisi puhaltaa pois niistä ummehtuneen kosteuden, puitakin kaadettiin ja oksia hakattiin pois, jotta aurinko ja ilma pääsisivät vapaasti rakennuksille. Tämä kuntoonpaneminen tuotti minulle iloa. Itävalta-Unkarin rintaman vahvistamiseen tarvittiin saksalaisia joukkoja. Itärintaman ylipäällikön entisiä joukkoja oli jo siihen määrään viety muuanne, ettei niistä toistaiseksi voitu sanottavia ottaa. Riian eteläpuolella oli ankara hyökkäys juuri torjuttu. Mahdollista oli, että se uusiutuisi. Luovutimme vielä muutamia ratsuväkirytmenttejä sekä yhden yhdistetyn osaston, johon kuului kolme pataljoonaa ja muutamia pattereita, kenraali Melior niiden johdossa. Nämä olimme jo luvanneet Itävalta-Unkarin toiselle armeijalle. Ne lähetettiin rautateitse sinne. Ainoa reservimme noin tuhat kilometrin rintamaa kohti oli niin ollen nyt tykistöllä ja konekivääreillä vahvistettu ratsuväkibrigaadi asema ei suinkaan ollut kadehdittava, kun joka päivä täytyi olla valmiina lähettämään apua kaukana oleviin paikkoihin. Mutta se osoittaa kuitenkin, mitä me saksalaiset olemme saaneet aikaan. Ratsuväkibrigaadikin päätettiin lähettää Itävalta Unkarin toiseen armeijaan. Sen piti liittyä Meliorin osastoon. Ylimmällä armeijan johdolla oli idässä vielä muitakin voimia. Turkin 15 armeijaosasto oli parhaillaan tulossa. Enver oli itärintaman Ahdingon johdosta päättänyt paikalla lähettää Konstantinopolin seuduilta armeijaosaston itärintamalle. Saksan ylin armeijanjohto tahtoi vahvistaa sillä Linsingenin armeijaryhmää. Majoittajat olivat tulleet jo elokuun alussa, kun arkkiherttua Kaaren armeijaryhmän tilanne sai ylimmän armeijan johdon ohjaamaan itä turkkilaisen armeijaosaston, joka saattoi saapua vain muutamilla junilla. Turkkilaiset ovat saksalaisen eteläarmeijan osana taistelleet hyvin, vaikka heidän täytyikin oppia ja noudattaa aivan uutta taistelutapaa. Niiden kolmen divisioonan täyttäminen, jotka ylin armeijanjohto heinäkuussa oli määrännyt itää varten perustettaviksi, alkoi olla suoritettu. Olisin mielelläni ottanut ne heti käytettäväkseni. Siihen ei ylin armeijan johto kuitenkaan suostunut, se ei vielä pitänyt divisioonia valmiina. Muutamia päiviä myöhemmin meille kuitenkin lähetettiin kaksi, kolmannen sai arkkiherttua Kaaren armeijaryhmä. Venäläinen oli huomannut, ettei se mahtanut mitään saksalaisten rintamalle, eikä Pripietin pohjoispuolella enää hyökännyt. Se siirsi yhä tuntuvammin pääpainostuksen Volhyniaan ja Itä-Galitsiaan ja vei sinne uusia voimia. Vielä elokuun ensi puoliskolla se jatkoi siellä hyökkäyksiään. Elokuun 8–10 päivänä venäläinen kävi uudelleen Linsinginin armeijaryhmän ja Kronaun armeijaryhmän oikean siiven kimppuun koko niiden rintamalla, mutta lyötiin takaisin. Vaikka suurhyökkäys päättyikin, jatkuivat taistelut kuitenkin Ylen katkerina etenkin Stockhodilla, Kovelin itä- ja Koillispuolella. Venäläisten onnistui saada jalansijaa muutamissa kohdin Stosodin länsirannallakin, sillä ei ollut mitään ratkaisevaa merkitystä, mutta Linsingenin armeijaryhmän ylenmääräisten voimainponnistusten ja suuren voimankulutuksen vuoksi se kuitenkin oli sangen painava tosiasia. Se sai meidät purkamaan ratsuväkireservimme junasta kovelissa. Samalla kuin venäläinen hyökkäsi kovelia vastaan, kävi se myös Itävalta-Unkarin toisen armeijan ja arkkiherttua Kaalen armeijaryhmän kimppuun Galitsiassa. Itävalta-Unkarin armeijan oikea siipi murtui Salosen luona, Meliorin osasto esti pahimman onnettomuuden, mutta rintama oli niin hatara, että veimme sen taapäin Sporoviin. Molemmat käytettäviksemme annetut uudet divisioonat lähetettiin ensimmäinen armeijaosaston kenraalikomennon, kenraali von Ebenin, johdolla tänne, ne juuri ja juuri jaksoivat pitää lopullisesti hallussamme sporovin seudun ankarissa, pitkälle venyvissä taisteluissa. Serethin rintama osaa puolustamaan ne eivät enää ehtineet. Kun toisen armeijan oikea siipi oli tästä luopunut, täytyi myöskin Boutmerin armeijan vasemman siiven peräytyä tähän saakka se oli pitänyt puoliaan. Denjestrin eteläpuolella venäläinen oli Tlumatsin luona uudelleen käynyt itävalta-unkarilaisten joukkojen kimppuun, työntänyt ne takaisin ja valloittanut Stanislaun ja Nadvornan. Täällä sen hyökkäykset olivat menestyneet, jota vastoin karpaateilla generaali von Kontan johtamat saksalaiset joukot, ensimmäinen jalkaväkidivisioona niiden mukana, saivat venäläisestä voiton. Olin romaanian vuoksi pitänyt erikoisen tärkeänä, ettemme Itä-Galitsiassa antaisi työntää itseämme taapäin. Mutta kenraali Kreivi von Boutmerin urhoollisesti taistelleen armeijan siirtämistä takaisinpäin ei enää voitu välttää Deniestrin eteläpuolella sattuneiden tapausten johdosta. Itävalta-Unkarin toiseen armeijaan Tsporovin Brüsessanin luona liittyen se peräytyi Tslotalipan taa ja kaartoi oikean siipensä takaisin Stanislaun suuntaan. Elokuun keskivaiheilla Itävalta-Unkarin armeijan tappio kävi näin yhä ilmeisemmäksi. Romaanian kanta kävi yhä epäiltävämmäksi. Elokuun puolivälistä alkoi Itärintaman ylipäällikön laajennettu rintama lujittua. Itävalta-Unkarin toinen armeija sai nyt vielä ratsuväkireservimme kovelista Brodyn luona käytettäväksi. Tähän armeijaan olikin nyt sekoitettu siihen määrään saksalaisia joukkoja, että sen asemaa voitiin pitää turvattuna. Luvun puolesta Itävalta-Unkarin joukot olisivat täydelleen voineet pitää asemansa ilman saksalaisten apuakin. Mutta mielenlaatuunsa vuoksi ne eivät siihen kyenneet. Meidän täytyi sen vuoksi tulla apuun. Ja me autoimme, mutta sitä verta, jonka saksalaiset joukot vuodattivat Itävalta-Unkarin armeijassa, oli enää mahdoton korvata. Linsingenin armeijaryhmä koetti saada joukkonsa järjestetyksi ja reservejä muodostetuksi. Toimme sen vahvistukseksi vielä ensimmäisen maanpuolustusdivisionan mitausta, jonka luota venäläinenkin vei pois paljon väkeä. Asemain vahvistamiseen ryhdyttiin pontevasti. Meidän täytyi sitä varten antaa Itävalta-Unkarin toiselle armeijalle melkoiset määrät väkälankaa, selkäpuolenkin yhteydet järjestettiin oli suoritettava kaikki se, mitä edellisenä syksynä oli tehty kauempana pohjoisessakin Itärintaman ylipäällikön armeijain siirtyessä hyökkäyssodasta asemasotaan. Asemain varustamisen edellytykset olivat täällä samat. Kaikkialla oli alettava alusta. Luonnollisesti oli rautatieverkon aikaansaaminen yleensä helpompaa, kun rintama ei ollut edennyt, kuten silloin, vaan painettu lyttyyn yhteyksiään vastaan, mutta kuitenkin oli Itävalta-Unkarin liikkeeseen ottamien rautateiden laitoksissa paljon semmoista, joka oli perästäpäin korjattava. Uusiakin ratoja täytyi ruveta rakentamaan ja heti armeijan taa oli tehtävä verkkokenttä ja kuljetusratoja. Itävalta-Unkarin toiseen armeijaan liitetyille saksalaisille joukoille oli Lembergiin perustettava erikoiset etappilaitokset samoin kuin Unkarinkin niitä divisioonia varten, jotka taistelivat Karpaateilla. Ryhdyttiin opettamaan marssipataljonia meikeläisten perusteiden mukaisesti. Saksalaisten kenraalien tuli tarkastaa niitä. Eversti Preussin prinssi Oskar, jonka toimeksi oli annettu opettaa saksalaiseen eteläarmeijaan kuuluvia itävalta-unkarilaisia marssipataljoonia, suoritti erittäin hyödyllisen työn. Saksalaiset tykistöbrigaadin komentajat opettivat tulen suuntausta suurtaistelun vaatimusten mukaisesti itävalta-unkarilaiselle tykistölle, jonka muu ampumatekniikka oli etevää. Upseerien vaihtoon, tosin hyvin rajoitettuun, ryhdyttiin niin ikään. Tehtiin kaikki mikä tilanteeseen nähden oli mahdollista Itävalta-Unkarin suojelemiseksi semmoiselta vauriolta, jota se oli kesäkuussa kokenut. Suurta ja pientä työtä oli kosolta, Restlitoskin linnassa hetket kuluivat kuin siivillä. Elokuun 27 romaania julisti sodan Itävalta-Unkaria vastaan. Kaksoismonarkia sai täten palkan Unkarin yksipuolisesta politiikasta ja meillä oli nyt hedelmät siitä, että olimme asiaan puuttumatta sitä suvainneet. Elokuun 28. kello yksi päivällä sotilaskabinetin päällikkö kenraali von E. Ynkker ilmoitti kaukopuhelimella kenraalisotamarsalkka von Hindenburgille ja minulle hänen majesteettinsa käskyn tulla viipymättä plessiin. Samana päivänä me kello neljän iltapäivällä lähdimme Brestistä emmekä sen koomin palanneet itärintamalle. Takanamme oli kaksi suuren yhteisen työn ja valtavain tulosten vuotta. Ruku ensimmäisenä kenraalimajoitusmestarina. Elokuun 20.9.1916 lokakuun 20.6.1918. Ententen rynnistys syksyllä 1916.1 saavuimme Plessiin elokuun 29. kello 10 aikaan aamulla ja kenraali von Lynkker vastaan otti meidät. Hän ilmoitti, että kenraalisotamarsalkka oli määrätty toimivan armeijan yleisesikunnan päälliköksi, minusta piti tulla toinen päällikkö. Minusta tuntui nimitys ensimmäinen kenraalimajoitusmestari tarkoituksenmukaisemmalta. Minun mielipiteeni mukaan ei yleisesikunnan päälliköitä saanut olla useampia kuin yksi, mutta minä olin kuitenkin nimenomaan myöntänyt olevani vastuunalainen kenraalisotamarsalkan rinnalla kaikista päätöksistä, joita tehtiin, toimenpiteistä, joihin ryhdyttiin. Hänen majesteettinsa sanoi minut vastaanottaessaan, että hän toivoi rintamalla vallitsevasta ahdingosta voitavan pian suoriutua. Samaan suuntaan puhui valtiokansleri, joka oli näinä päivinä plessissä saapuvilla. Ajatusta, että olisi saatava aikaan rauha, hän ei ottanut puheeksi. Mutta varmaan aseman vakavuus toisen hänellekin mieleen. Sen toteuttamisen tiellä oli vihollisen tahto. Asemani oli epäkiitollinen, siitä olin täydelleen tietoinen, minä otin sen vastaan pyhästi päättäen, etten mitään muuta tekisi enkä ajattelisi kuin miten saattaisin sodan voitokkaaseen päätökseen. Siihen vain olimme kenraalisotamarsalkka ja minä kutsutut. Tehtävä oli suunnattoman suuri. Vastuunalaisuuden raskas tunne ei hetkeksikään minua jättänyt. Työala oli minulle osaksi täydelleen uusi ja erinomaisen monipuolinen työtaakka vallan tavaton. Raskaampaa taakkaa ei kohtalo ole vielä koskaan yhtäkkiä pannut yhden kannettavaksi. Taivuttaen päätäni pyysin kaikki tietävää Jumalaa antamaan minulle tehtävääni voimia. Tilanne, jossa kenraalisotamarsalkka ja minä saimme kutsun armeijan ylijohtoon, oli äärimmäisen jännitetty. Suuri puolustussotamme, jota tähän saakka olimme käyneet sodan parhaalla aseella, hyökkäyksellä, oli muuttunut pelkäksi torjumissodaksi. Entente oli koonnut kaikki voimansa valtavaan ja otaksumansa mukaan viimeiseen suureen iskuun, pakottanut meidät vain torjumiskannalle ja nyt saanut vielä Romaaniankin liittymään puolelleen. Oli odotettavaa, että se yhä koventaisi hyökkäyksiään länsirintamalla, Italiassa, Makedoniassa ja Pripietin eteläpuolella, kun taas Romaanian piti, venäläisten vahvistamina, hyökätä Siebenburgeniin itärintamamme avoimeen oikeaan sivustaan taikka Dobrutsan kautta Bulgaariaan. Jossain paikassa meidän tuli saada surman isku. Aasiankin sotanäyttämöillä voitiin odottaa vihollisen ryhtyvän entistä vilkkaampaan toimintaan. Olimme joutuneet jättiläistaisteluun, jonka vertoja ei ole nähty. Ehdottomasti jännittyivät lihakset ja hermot. Tässä oli pelastettava isänmaa mitä suurimmasta vaarasta, kuten olimme Tannenbergin luona tehneet yksinkertaisemmissa, vaikka yhtä arveluttavissa oloissa. En tällöin vielä täydelleen käsittänyt, kuinka suuren taloudellisenkin vaurion Romaanian sodanjulistus meille tuotti. Syyskuun ratkaisevia sotilaallisia päätöksiä ei tehty tämän painon vaikutuksesta. Laadultaan mitä kuulumattomimmilla väkivaltaisilla toimenpiteillä muusta maailmasta erotettuina Saksa ja sen liittolaiset tässä ratkaisevassa taistelussa paljaastaan omien apuneuvojensa varaan jätettyinä puolustautuivat Euroopan suuria sotilasvaltoja vastaan, joilla oli käytettävinään muun maailman varat. Tilanne oli jäänyt häilyväksi, kun ensi isku Ranskaa vastaan vuonna 1914 ei onnistunut oli tapahtunut se, minkä kenraalisotamarsalkka von Moltke oli aavistuksena toukokuun 14.1890 lausunut julki. Kun sota, joka on Damokleen miekan tavoin jo enemmän kuin kymmenen vuotta riippunut päämme päällä, kun tämä sota kerran puhkeaa, ei sen pituutta eikä päättymistä ole mahdollinen arvata. Euroopan suurimmat vallat käyvät silloin toisiaan vastaan taisteluun paremmin varustettuina kuin milloinkaan ennen, ei ainoatakaan niistä voida yhdellä tai kahdella sotaretkellä niin täydelleen kukistaa, että ne myöntäisivät itsensä voitetuiksi, että ne suostuisivat koviin rauhanehtoihin, etteivät ne uudelleen nousisi, vaikkapa vasta vuoden kuluttua, taistelua jatkamaan. Siitä voi tulla seitsemänvuotinen, vieläpä 30 vuotinenkin sota. Vihollistemme ääretön ylivoima mitä sotaväen ja sotatarpeiden määrään tulee, oli käyvä sitä tuntuvammaksi, kuta pitemmälle sota venyi. Meidän puolellamme molemmat ensimmäiset sotavuodet olivat poistaneet paljon väkeä riveistä, aseellisen voimamme kukka makasi vihannan nurmen alla. Mutta armeija oli vielä voimallinen ja vahva ja oli kyennyt pitämään vihollisista vapaina tai uudelleen vapauttamaan sekä oman isänmaansa että liittolaistensakin rajat Euroopan sotanäyttämöllä. Nyt oli vain itärintamalla ollut taantumusta Itävalta-Unkarin armeijan taisteluarvo, kun oli yhä enemmän rappeutunut. Me olimme pitäneet sitä pystyssä. Sen tuli meille edelleenkin onnistua, mutta se kysyi uusia saksalaisia voimia. Itävalta-Unkari kulutti edelleenkin saksalaista verta ja samalla saksalaista sotatalauttakin. Se tarvitsi varsinkin kivihiiltä ja rautatieliikennekalustoa. Samanlaiset olivat suhteet Bulgariassa ja Turkissakin, vaikkei joukkojen tarve siellä esiintynytkään niin räikeänä, rahaa ja sotatarpeita sekä liikennevälineitä ne sitä vastoin tarvitsivat sitä enemmän. Kaikkialla Saksan täytyi auttaa, me teimmekin sen, monessa tapauksessa tarpeellista vastapalvelusta saamatta. Välillisesti liittolaisemme epäilemättä kyllä huojensivat taakkaamme. Ilman niitä sota olisi ollut mahdoton. Nekin suorittivat valtavan osansa, mutta pitivät luonnollisena oikeutenaan esittää meille yhä uusia vaatimuksia, vaikkeivät niiden teot vetäneetkään meidän teoillemme vertoja. Kuta kauemmin sotaa kesti, sitä tuntuvammaksi muodostui neliliitossa liittolaistemme turvautuminen Saksaan. Tämän sodan koko suunnaton paino lepäsi meidän hartioillamme. Vihollinen oli sodan alusta lukumäärältään yhä vahvistunut, Italia oli yhtynyt sotaan, kaikki vallat olivat muodostaneet uusia joukkoja ja kutsuneet suuret määrät sotaväkeä apukansoistaankin, nyt nousi Romaaniakin meitä vastaan 750 000 miehisellä voimallaan. Olimme sen vuoksi hyvin paljon heikommat, vaikka Bulgaria ja Turkki olivatkin liittoomme yhtyneet ja vaikka olimmekin yhä uudelleen muodostaneet uusia joukkoja ja entisiä uusineet. Rintamalla meillä oli noin 6 miljoonaa vihollisen 10 miljoonaa vastassa. entente armeijain varustaminen sotatarpeilla oli kehitetty ennen kuulmattomiin. Sommen taistelu osoitti päivä päivältä yhä selvemmin, kuinka paljon vihollinen oli päässyt edelle meistä. Kun vielä otettiin lukuun ententen viha ja suunnaton sotatahto, nälkä ja kuristussaarto ja vihollisen meille niin vaarallinen valhe ja yllytyspropaganda, niin kävi selväksi, että voimme ajatella voittoa vain sillä ehdolla, että Saksa ja sen liittolaiset antoivat väkeä ja taloudellisia voimia, minkä suinkin saattoivat antaa, ja että joka mies sotaan lähtiessään kotoaan toi mukanaan lannistumat oman voitontahdon ja sen vakaumuksen, että armeijan täytyi isänmaan vuoksi voittaa. Sodassa mies kokee raskainta, mitä ihminen voi kokea, ja siksi tarvitsee hän hädän hetkenä ehdottomasti tätä kotoa saatua sielullista voimanisäystä pysyäkseen lujana rintamalla ja kestääkseen. Niissä oloissa, joihin kenraalisotamarsalkka ja minä tulimme, me pidimme koko sodan olemuksesta ja vihollisen tuhoamistahdosta saamamme käsityksen nojalla välttämättömänä, että kaikki ruumiilliset, taloudelliset ja siveelliset voimat, mitä isänmaalla suinkin oli, tulivat käytäntöön. Ydin armeijanjohto esitti valtakunnan hallitukselle vaatimuksensa, jotka koskivat väkeä, sotatarpeita ja sielullista voimaa. Liittolaisimme vaikutimme samaan suuntaan, mikäli voimme. Itävalta-unkari oli jo koroittanut nostoväkiasevelvollisuutensa 5., Turkki turkkiasevelvollisuutensa 50 ikävuoteen ja siten ainakin paperilla käyttänyt ihmisvoimansa viimeiseen saakka. Näissä oloissa ylimmän armeijan johdon täytyi enemmän kuin koskaan ajatella, miten se vallatuista alueista saisi lisävoimia. Nämä olivat ylimmän armeijan johdon ratkaisevat tulevaisuuden vekselit. Amiraaliesikunnan päällikkö vaati ryhtymistä rajoittamat omaan sukellussotaan, jonka tuli saartoalueella kohdistua puolueettomiinkin laivoihin. Se oli tehokkain apu, mitä laivasto saattoi antaa armeijalle sen raskaassa taistelussa. Epätietoista oli, vieläkö vihollisen sotavoimat toisen kerran antautuisivat taisteluun, yritys, joka elokuussa tehtiin sen aikaan saamiseksi, jäi tuloksettomaksi. Vihollisen miinasulut rajoittivat yhä enemmän avomerilaivastomme liikuntovapautta ja vaikeuttivat sen käyttämistä. Valtiokanslerin pyynnöstä otettiin kysymys rajoittamattomasta sukellussodasta jo elokuun kolmantena kymmenentenä puheeksi. Kenraalisota Marsalkalle ja minulle oli tärkeätä, ettei laivasto, joka oli puolustuslaitoksemme osa, kansaintaistelussa ollut suorastaan joutilaana. Armeija ei saanut siltä riittävästi tukea vielä sen kautta, että se piti Itämeren vapaana ja että merisotaväki taisteli Flanderissa, ententen laivasto oli sen sodankäynnille ratkaisevasti apuna. Valitimme mitä syvimmin, ettemme voineet kannattaa rajatonta sukellussotaa siitä, kun valtiokanslerin mielestä olisi voinut olla seurauksena, että Hollanti ja Tanska ehkä olisivat ryhtyneet sotaan, suojaksemme näitä molempia valtoja vastaan meiltä ei olisi liiennyt ainoatakaan miestä. Ne olisivat voineet armeijoillaan, joilta tosin puuttui sotakokemusta, marssia Saksaan ja antaa meille surman iskun. Meidät olisi voitettu ennen kuin ne rajattoman sukellussodan vaikutukset, joita laivasto lupasi, olisivat tulleet näkyviin. Mielipiteiden vaihdosta oli kuitenkin seurauksena, että ryhdyimme uudelleen harkitsemaan rajasuhteitamme Tanskaan ja Hollantiin. Hampurissa oleva pohjoinen ylikomento sai käskyn ryhtyä Tanskan ja Hollannin rajoille rakentamaan asemia. Brysselissä oleva kenraalikuvernööri sai käskyn kiirehtiä, mikäli häneltä työvoimia riitti, Belgian pohjoisrajalla jo heikolle alulle pantua asemain rakentamista. Ruku ententen rynnistys syksyllä 1916-2. Länsirintamalla oli Verdunin taistelu laimenemassa, Sommen taistelulla ei entente heinäkuun alussa voinut murtaa rintamaamme, kuten se oli toivonut. Vuoden 1916 toista uuvutustaistelua taisteltiin näistä päivistä alkaen Sommen kahden puolen kuulmattoman katkerasti ja toisiaan hellittämättä seuraavilla tappeluilla. Verdun maksoi meille sangen paljon verta. Hyökkääväin joukkojemme asema oli käynyt yhä epäedullisemmaksi. Kuta enemmän ne pääsivät etenemään, sitä syvemmälle ne joutuivat suppilokentän sisään ja kuluttivat voimiaan taistelujen ohella jo pelkästään silläkin, että ne olivat moisessa paikassa ja että tarveaineiden tuonti pitkään uhanalaisten välimatkain päästä oli vaikeata, jota vastoin linnotusten läheisyys antoi ranskalaiselle tukea. Voimia kuluttaen hyökkäys yhä laahusti eteenpäin. Joukkoja, jotka tämän linnoituksen edessä olivat niin paljon aikaan saaneet, kammotti suppilokentän kynnyksellä. Johtoakin koko yritys epäilytti. Saksan kruununprinssi oli jo Sangen varhain kannattanut hyökkäyksen keskeyttämistä. Ryhtyessään sommen taisteluun ententellä oli suunnaton ylivoima maalla ja ilmassa. Ylimmälle armeijan johdolle se alussa oli yllätys. Se kuljetti nopeasti kokoon voimia, mutta sen ei onnistunut lähimainkaan tasoittaa vihollisen ylivoimaa tykistöön, sotatarpeihin ja lentäjiin nähden. Entente oli tunkeutunut yhä syvemmälle saksalaisten linjoihin. Olimme menettäneet paljon ihmisiä ja kalustoa. Siihen aikaan etumaisissa haudoissa vielä pidettiin taajassa väkeä. Vihollisen pommittaessa täyttyivät katetut käytävät ja kellarit. Rumputulen suojassa hyökkäävä vihollinen pääsi sukkelammin hautoihin ja kyliin kuin miehistö kömpimään esiin maanalaisista piiloistaan. Siitä usein oli seurauksena, että miehiämme joutui vangiksi. Ruumiillisen ja sielullisen voiman kulutus oli suunnaton, divisionat saattoivat jäädä asemilleen vain muutamaksi päiväksi. Niitä oli taajaan vaihdettava, jotta ne saattoivat levollisella rintaman osalla virkistyä. Mahdotonta oli jättää niitä reserviksi, siihen meillä ei ollut riittävästi voimia. Yhä pienemmäksi kävi niiden divisionain luku, mitä meillä oli varalla. Tykistön vähyyden vuoksi se oli divisionaa vaihdettaessa aluksi jätettävä paikoilleen. Niiden divisionain, jotka päästettiin taistelusta, täytyi nyt vuorostaan jättää patterinsa toistaiseksi entisiin asemiinsa ja tulla tykistettä taistelurintaman taa siitä oli seurauksena, että joukot sekaantuivat pahoin. Länsirintamalla muodostettiin parhaillaan uusia divisioonia. Tähän suuntaan oli jo tehty niin paljon kuin suinkin, mutta kaikki oli vielä keskeneräistä. Ampumatarpeet kävivät yhä niukemmiksi. Ylin armeijan johto sai niitä sotaministeriöltä ammusjunilla. Olen itse joka päivä jakanut ne armeijain kesken. Minulle ilmoitettiin, mitä ne tarvitsivat ja tiesin, mitä saatoin antaa. Se oli suunnattoman surullinen ja inhimillisestikin tuskallinen tehtävä. Länsirintamalla olot olivat siihen määrään kireät, etten ollut osannut aavistaakaan, vaikka en niiden kireydestä edes vielä ollut täydelleen selvillä. Se oli hyvä. Tärkeä päätöksemme ottaa ankaraa taistelua taistelevalta länsirintamalta vieläkin divisioonia ja lähettää ne itään, palauttaaksemme siellä aseman hyökkäyskannalle ja antaaksemme Romaanialle ratkaisevan iskun, olisi muutoin käynyt liian vaikeaksi. Kenraalisotamarsalkka ja minä ajoimme lähteä länteen niin pian kuin mahdollista perehtyäksemme oloihin itse paikalla. Tehtävämme oli järjestää puolustus jäykemmäksi ja auttaa. Sitä ennen varustettiin kuitenkin vielä divisioonat Romaaniaa vastaan, ja hänen majesteetiltaan hankittiin paljon merkitsevä käsky lakkauttaa hyökkäys Verdunia vastaan. Tämä oikeastaan olisi pitänyt keskeyttää heti, kun se sai uuvutustaistelun luonteen. Saavutukset eivät enää olleet sopusoinnussa tappioitten kanssa. Puolustuskannalla meidän tietysti täytyi kestää uuvutustaistelu, kun meidät siihen pakotettiin. Italiankin rajalla asema oli huonontunut. Pohjoisessa itävalta-unkarilaiset joukot olivat jo heinäkuussa perääntyneet Asikon, Arsieron pohjoispuolella oleville kukkuloille, ja elokuussa niiden oli uuden isonson hyökkäyksen johdosta täytynyt luopua kauan puolustamistaan asemista. Jörts ja osa sen eteläpuolella olevaa Doberdon karstilaisylänköä olivat joutuneet italialaisten käsiin. Täälläkin Itävalta Unkarin armeijan taisteluvoima ja taistelutahto oli vähentynyt. Kenraali von Konrad, jonka näimme jo ensi päivinä, sanoi armeijan nyt jo puolitoista vuotta suojelleen rajaa ja tekevän sen edelleenkin. Enempää hän ei voinut sanoa. Kovin lohdullista ei tämä itsessään ollut. Generaalisotamarsalkka Bayerin prinssi Leopold oli ottanut johtoonsa saksalaisen itärintaman, Everstiluutnantti Hoffmannin olin pyytänyt seuraajakseni entiseen toimeeni, minä tiesin, että silloin työtä jatkettaisiin totuttuun tapaan. Sen armeijaryhmän, joka prinssillä oli tähän saakka ollut, sai kenraali von Voyös, joka piti samalla entisenkin armeijansa. Jonkinlaisella levollisuuden tunteella odotimme taisteluiden jatkumista idässä, vaikkei jännitys varsinkaan Linsingenin armeijaryhmän kohdalla vielä ollut likimainkaan ohi. Arkkiherttua Kaarlen armeijaryhmän peräytyminen ei vielä ollut pysähtynyt. Meidän täytyi olla valmiina uusiin peräytymisiin. Romaanian sodanjulistuksen jälkeen karpaatit saivat uuden merkityksen. Eteläisen siipemme kiertämisen ei enää tarvinnut tapahtua Deniestrin ja Moldaun välitse, siihen tarjosi nyt koko romaania leveän lähtökohdan ja se voitiin tehdä erinomaisen tehokkaaksi. Itävalta Unkari ei ollut rauhan enempää kuin sodankaan aikana tehnyt mitään oikean sivustansa ja Siebenburgenin suojelemiseksi. Rautatieverkko oli vajanainen, sen harvojen ratojen kuljetuskyky erinomaisen pieni. Linnoituksia ei oltu rakennettu sillä perustuksella, ettei romaanialaisia ärsytettäisi. Levollisesti oli Itävalta Unkari katsellut, kuinka romaania sitä vastoin rakensi linnoituksia Siebenburgenin puolelle aivan rajalle. Sinne lähetettiin viime hetkessä heikkoja joukkoja ja kaivostyömiehistäkin muodostettiin pataljoonia. Mutta kaikkialla näkyi ammottavia tyhjiä aukkoja. Pohjoisessa kulki venäläisiä, muualla romaanialaisia joukkoja Moldaun ja Valakian rajan poikki aina Tonavaa myöten Siebenburgeniin ja Unkariin. Tärkeät vuorisolat vihollinen sai miekan iskutta käsiinsä, Kronstadt ja Petroseny kivihiilikaivoksineen vallattiin jo elokuun 20. Hermanstadtiin ilmestyi sangen pian romaanialaisia patrulleja. Vihollinen valloitti Orsovan. Jos romaanialaiset saivat estämättä jatkaa marssiaan, joutui arkkiherttua Kaalen armeijaryhmä täydelleen kierrokseen ja tie Unkarin sydämeen ja Balkanin yhteyksiämme vastaan oli vapaa. Se olisi ollut loppumme. Meidän täytyi nyt ryhtyä siihen vaikeaan tehtävään, että lännessä ja idässä puolustimme rintamiamme kaikkia vihollisen hyökkäyksiä vastaan, samalla vahvistimme arkkiherttua Kaalen armeijaryhmää ja vielä lähetimme romaaniaa vastaan siksi paljon joukkoja, että ne sekä takasivat puolustuksen että sallivat ryhtyä hyökkäämäänkin. Tämän työn suoritus tuotti sitä enemmän huolta, kun arkkiherttua Kaaren armeijaryhmä tarvitsi yhä uusia voimia, jotka oikeastaan olisivat olleet vietävät Siebenburgeniin. Ylimmän armeijan johdon täytyi tyytyä vapauttamaan muualta yhä enemmän divisioonia. Marssi Romaniaa vastaan viivästyi. Länsirintamalta ei voitu enää mitään ottaa. Itärintaman ylipäällikköä käskettiin heikosti miehitetyiltä asemiltaan monin paikoin luovuttamaan joukkoosastoja ja kokoamaan niistä uusia divisioonia. Päätös, että käytämme hyväksemme liikkeiden suoritukseen nähden edullisempaa asemaamme ja avokentällä käymme Romaanian kimppuun, oli ainoa kiinnekohta. Kuinka ja koska tämä päätös toteutettaisiin, sitä oli syyskuun alussa vielä mahdoton nähdä. Aikeittemme toteuttaminen edellytti, että rintamakarpaattien kahden puolen vasemmasta oikeaan siipeen saakka oli saatava kiinteään tilaan. Se oli pitennettävä Siebenburgeniin osapuilleen Marosjokea pitkin Marosvasarhelyn ylä- ja alapuolelle, samalla kuin me Bulgaariasta, vaikka tosin heikoilla voimilla, kävisimme romaanialaisten kimppuun, kuten jo entinen yleisesikunnan päällikkö oli suunnitellut. Kenraalisota von Mackensen oli Serbiaa vastaan tehdyn sotaretken päätyttyä luovuttanut bulgaarilaismakedonialaisen rintaman ylijohdon Bulgarian ylimmälle armeijan johdolle, mutta oli kuitenkin jäänyt Balkanin niemimaalle. Välien kiristyessä Romaanian kanssa hän oli ryhtynyt sotavalmistuksiin ja elokuun 28. ottanut käsiinsä Tonavalla ja Dobrudsan rajalla olevain saksalaisten, itävalta-unkarilaisten, bulgaarilaisten ja osmanilaisten joukkojen ylikomennon. Mutta käytettävänään hänellä oli vain Orsovan länsipuolella oleva Itävalta-Unkarin Tonavan laivasto, vanhaa ja kokolailla heikkoa bulgaarialaista nostoväkeä Tonavan puolustukseksi, Rustsukin luona saksalainen, Makedonian saksalaisista joukoista otettu sekaosasto, jota Eversti Bode komensi, bulgaarialainen jalkaväkiosasto samassa paikassa ja muita niin ikään vähäpätöisiä bulgaarialaisia joukkoja itäänpäin aina Bulgaariasta Dobrudsaan vievään rautatiehen saakka. Yhtä järeää saksalaista patteria ja yhtä turkkilaista divisioonaa tuotiin par kahdella, Korkeintaan neljällä junalla päivässä enempään pohjois bulgarian radat eivät kyenneet. Bulgarian kanta Romaniaan oli sangen epäiltävä. Saksa ja Turkki olivat astuneet liittolaisensa rinnalle paikalla, kun Romaania julisti sodan Itävalta-Unkaria vastaan, Bulgaaria sitä vastoin suvaitsi tehdä tämän vasta syyskuun yksi päivänä. Se laimin löi tällöin vaatia aseellisesta avustaan määrättyjä etuja, kuten koko Dobrudshaa tilanne Makedonian rintamalla sai Bulgarian silloin noudattamaan jonkinlaista varovaisuutta. Välipuheiden mukaan, jotka kenraali von Falkenhein oli liittolaisten kanssa tehnyt, piti kenraalisotamarsalkka von Mackensenin johtamillaan joukoilla kulkea Tonavan yli Bukarestin suuntaan. Kenraali von Konrad oli hartaasti suositellut tätä liikettä, hän kun toivoi sen erikoisesti huojentavan tilannetta Siebenburgenissa. Seurauksena tästä liikkeestä olisi ollut kenraalisotamarsalkka von Mackensenin heikon armeijan tappio joko Tonavan pohjoisrannalla taikka romaanialaisten ja venäläisten tunkeutumisen johdosta Dobrutsan rajan poikki, joka ei siinä tapauksessa olisi ollut riittävästi suojattu. Kenraalisotamarsalkka von Hindenburg ja minä hylkäsimme tämän liikkeen ja kannatimme kenraalisotamarsalkka von Mackensenin marssia Dobrudshaan. Täten torjuttiin samalla parhaiten isku, joka Dobrudzasta käsin olisi voitu suunnata Bulgaariaa vastaan. Marssi Tonavan yli saattoi tulla kysymykseen vasta sitten, kun sotatoimet Romaanian armeijaa vastaan Siebenburgenissa olivat ennättäneet pitemmälle. Tapaukset osoittivat sitten, kuinka vaarallinen se sittenkin oli. Kenraali von Konrad suostui vain vastahakoisesti suunnittelujen muutokseen, bulgaarialainen sitä vastoin ilolla, sitä houkutteli Dobrudsa. Enver tietysti suostui tuumaan. Kenraalisotamarsalkka von Mackensen sai tämän mukaiset ohjeet. Vaikka Pohjois-Romaanian rintamalla kaikki vielä näytti kovin epävarmalta ja vaaralliselta, kävimme Dobrudsassa hyökkäykseen. Luku Ententen rynnistys syksyllä 1916 3. Bulgarian armeijan pääosa seisoi asemissaan Kreikan alueen rajalla. Se oli vahvistettu saksalaisilla komentoviranomaisilla, jota paitsi se oli saanut likimain yhden saksalaisen divisioonan ja muita saksalaisia joukkoja, etupäässä tykistö- ja konekivääri, kaukopuhelu- ja lentejäosastoja. Bulgaaria sai sitä paitsi meiltä ja melkoista vähemmässä määrässä Itävalta Unkarilta rahaa ja runsaasti sotatarpeita. Bulgaarian rautateiden kuljetuskyky oli pieni. Meidän täytyi ehdottomasti korjata niitä, jotta saisimme liikenteen parempaan kuntoon. Entente oli vienyt Salonikiin uudelleen muodostetun Serbian armeijan ja omiakin voimiaan, mutta jäänyt toimettomaksi. Kenraali Sarael oli ryhtynyt ylijohtoon ja alkanut toimensa tekemällä Kreikalle häikäilemätöntä väkivaltaa ja perustamalla kreikkalaisia Venitseloksen joukkoja. Albaaniassa oli ollut keväästä alkaen itävaltalais-unkarilaisia sotavoimia järven länsipuolella, Beratin eteläpuolella ja Vojusan alajuoksulla. Italialaiset olivat vallanneet Valonan ja ulottivat siltaansa Pohjois-Epeirosta kohti, jonka Kreikka oli alueeseensa liittänyt. Ententen rintama ei ollut kuitenkaan vielä Egean meren ja Adrian meren välillä yhtenäinen. Kreikan kanssa oli Koritsan kautta vielä Sangen vaikeakulkuinen yhteys. Sillä ei ollut mitään merkitystä. Kreikka oli lujasti ententen käsissä ja kaikkiin elinkysymyksiinsä nähden siitä siihen määrään riippuvainen, ettei kukaan saattanut täydellä todella ajatella, että se voitaisiin meidän puolellemme taivuttaa. Bulgarian armeija ja Bulgaria itse olivat taipuvaisia käymään sotaa niin kauan kuin se edisti maan erikoispyrkimyksiä, jotka tähtäsivät suurvalta-asemaan Balkanin niemimaalla. Sitä varten taisteli Bulgarian armeija, joka tosin ei vielä ollut toipunut molempain edellisten Balkanin sotain jälkivaikutuksista. Ei ollut otaksuttavaa, että Bulgaria suostuisi sotatoimiin millään muulla neliliiton sotanäyttämöllä. Kun Turkki vuonna 1914 liittyi Saksaan, oli Bulgaaria puolueettomuutensa hinnaksi saanut Maritsan oikealla rannalla olevan turkkilaisen alueen ja vasemmalta rannalta 10 kilometriä leveän kaistaleen Adrianopolista mereen saakka. Palkaksi siitä, että se ryhtyi sotaan Serbiaa vastaan, se oli vaatinut maa-alueita Serbian kustannuksella, ja siinä tapauksessa, että Romaaniakin yhtyisi sotaan, niin sanotun bulgaarilaisen Dobrudjan, jonka se Bukarestin rauhassa 1913 oli luovuttanut Romaanialle. Sopimukset, jotka syksyllä 1915 oli tehty saksalaisen ja itävalta-unkarilaisen sotaväen lähettämisestä, olivat tarkoittaneet vain sotaretkeä Serbiaa vastaan ja nyt menettäneet merkityksensä. Itävalta Unkari ja Bulgaaria olivat saaneet hallittavakseen silloin valloitetun alueen. Raja kulki pääpiirteissään Moravaa pitkin suusta ylöspäin Pristinaan, Pritsreniin ja sitten Driniä ylöspäin. 11. saksalaisella armeijan ylikomennolla oli käskyvalta Makedonian rintamalla Vardarin molemmin puolin olevalla kappaleella. Siellä oli suurin osa saksalaisista joukoista, toisia kuitenkin rintaman muillakin osilla. Nisissä oli etappitarkastus. Emme olleet Serbian alueesta pidättäneet itsellemme omaa etappialuetta, vain sikäläiset radat olivat hallinnossamme. Valtiollisia vaikeuksia ehkä täten vältettiin, mutta saksalaisille joukoille tämän vaatimattomuuden ehdottomasti täytyi tuottaa häiriöitä. Bulgarian armeijaan kuuluvina he eivät saaneet kokea semmoista avuliaisuutta, kuin ne kaukana kotimaastaan tietenkin olisivat voineet odottaa ja mihin Bulgaria monessa suhteessa oli nimenomaan sitoutunutkin. Velvollisuutensa käsittävä saksalainen sotamies taisteli Makedonian rintamalla yhtä uskollisesti kuin lännessä ja idässäkin. Hän tiesi, että hän Balkanin niemimaalakin puolusti kotimaataan. Bulgarian kansa ja Bulgarian armeija eivät olleet moiseen korkeaan katsantotapaan kypsät. Ne eivät kyenneet sitä käsittämään vielä sittenkään, kun saksalaiset joukot vietiin Makedonian rintamalta taistelemaan toisaalla ratkaisusta. Jo ennen kuin romaanialainen rajuilma puhkesi valloilleen, oli Bulgarian ylin armeijan johto päättänyt tehdä hyökkäyksen Salonikin suuntaan. Hyökkäys oli sotilaallisesti paikallaan. Bulgarian armeijan vasen sivusta oli melkoista turvallisemmassa asemassa Struman luona, jossa se sai tukea merestä, kuin nykyisissä asemissaan pitkin rajaa. Struman itäpuolisen alueen valtaus tapahtui elokuun 27. päivään mennessä ilman sanottavaa taistelua. Siellä oleva neljäs kreikkalainen armeijaosasto ei tehnyt vastarintaa, vaan salli kaikessa rauhassa bulgaarialaisten joukkojen kulkea ohitseen. Se jäi Draman ja Kavalan seuduille. Ydin armeijanjohto johto antoi paikalla saksalaiselle yhdyssideukseerille käskyn, että hänen piti ottaa kreikkalaiset joukot huostaansa. Tuota pikaa ne antautuivatkin meille ja lähetettiin Görlitsiin, jonne ne omalla suostumuksellaan suljettiin. Bulgarian armeijan selkäpuolella oli täten saatu aikaan tarvittava selvyys. Struman rannalla seisoi entente. Bulgarialaiset eivät sen koomin edenneet, heidän päähyökkäyksensä Florinan kautta oli sillä välin mennyt myttyyn. Bulgaarialaiset olivat täällä elokuun 19. kulkeneet Kreikan rajan yli valloittaakseen ensinnäkin Florinan itäpuolelta Malkanitsen kukkularyhmän, jota serbialaiset puolustivat. Etumaiset vuoret vallattiin yllätyksellä, mutta päähyökkäyksen serbialaiset torjuivat voimallisella vastahyökkäyksellä. Bulgaarialaisten tappiot olivat suuret. Bulgaarialaisten hyökkäys meni myttyyn ja heidän urheutensa lannistui. Bulgaarian tsaari ja Radoslavov, jotka syyskuun alussa kävivät Plessissä, valittivat ja tahtoivat saada saksalaisia joukkoja. Hallituksemme puolusteli tätä meille hartaasti, samoin kuin sen velankin anteeksiantoa, joka Bulgaarialla oli Saksalle, se oli kysymys, josta en silloin vielä ollut ensinkään selvillä ja joka ei vähäkään kuulunut minulle. Olisi ollut sodan terveitä periaatteita vastaan, jos nyt olisimme suostuneet Bulgaarian pyyntöön ja lähettäneet avuksi saksalaisia joukkoja. Siebenburgenissa oli parhaillaan vireillä sellaista, joka oli koko sodankäynnille paljon tärkeämpää. Ylin armeijan johto epäsi avunlähetyksen. Saatoin todeta, ettei kulkuyhteys Vardarin laaksosta monastirin tasangolle mitenkään riittänyt siihen, että siellä oleville joukoille olisi voitu lähettää likimainkaan, mitä ne tarvitsivat. Olisi ollut väärin lähettää sinne vielä lisää joukkoja. Täälläkin oli siis aluksi saatava aikaan terveet olot, vaikkapa bulgaarialaiset menettäisivätkin kappaleen maata, siihenkin oli nyt tyytyminen. Emme voineet käyttää kaikkeen saksalaisiakaan joukkoja. Mutta ylin armeijan johto auttoi niin kuin asema salli. Saksalainen armeijan ylikomento siirrettiin Vardarilta oikealle siivelle olemaan takeena siitä, että taktillinen johto oli oikea ja että selkäpuolen yhteyksiä olojen vaatimusten mukaisesti parannettiin saksalaisten rautatie- ja työjoukkojen tuli ottaa taitaviin käsiinsä työt tässä ylenmäärin vaikeassa vuorimaassa ja käyttää pitkät kuukaudet sen suorittamiseen jäljestäpäin, mikä olisi pitänyt tehdä jo ennen hyökkäystä Florinaan. Bulgaarialaisten ylipäällikkö oli kenraali Jekovon, hän oli uskollinen liittolainen, mutta häneltä puuttui ne etevät johtajaominaisuudet, joita uuden aikainen sota vaatii, sitä paitsi olivat hänen opintonsa vajanaiset. Vaikka hänen oma luonteensa olikin moitteeton, ei hän kuitenkaan ollut siksi tarmokas, että olisi kyennyt Bulgarian armeijasta poistamaan eräitä sangen painavia epäkohtia, hän sekaantui ahtaaseen puoluepolitiikkaan ja sen vuoksi unohti sodan. Hänen silloinen yleisesikunnan päällikkönsä, kenraali Lukov, oli ajatuksen juoksultaan epäselvä ja juonitteleva ja syypää maansa ja neliliiton onnettomuuteen. Bulgarian kansan sieluntilasta, psyykestä, minun oli vaikea päästä selville. Minusta kansa näytti nationalistiselta ja halukkaalta taistelemaan johtovallastaan Balkanilla. Radoslavov lyöttäytyi Saksaan sisäisestä vakaumuksesta. Liiton mukana hän pysyi pystyssä tai kukistui. Vaatimuksissaan Saksalta ja suurbulgaarialaisessa politiikassaan hän oli erinomaisen itsepintainen ja antoi kaikille tämänkaltaisille pyrinnöille täyden vallan käyttääkseen sitten kansantahtoa meitä vastaan. Tällöin hän ei ajatellut, kuinka suuresti hän siten mahdollisissa rauhanneuvotteluissa vaikeuttaisi omaa asemaansa. Eikä hän antanut kansalleen tietoja sodan välttämättömiin vaatimuksiin nähden, ehkä ei hän itsekään niitä oikein käsittänyt. Saari niin ikään seisoi lujana liiton pohjalla. Hän oli erinomaisen älykäs mies, mutta enemmän taitavain neuvottelujen kuin toimen mies. Piti mielellään tulessa useata rautaa ja luuli voivansa lykätä ratkaisuja tuonnemmaksi. Opittuaan bulgaarialaisia erinomaisen taitavasti käsittelemään, hän oli rauhan aikana tullut tällä toimeen, mutta sodassa se ei enää riittänyt. Etenkin oli minusta valitettavaa, ettei hän ollut sotilas ja ettei hänellä armeijaansa ollut sitä vaikutusta, kuin korkea asema häneltä vaati. Kruununprinssi Boris, joka oli isältään saanut mallikelpoisen kasvatuksen, oli kokonaan sotilasluonne ja paljon kypsyneempi kuin hänen nuoren ikänsä perusteella saattoi olettaa. Hänen selvä katseensa käsitti sodan välttämättömät vaatimukset. Bulgaariassa olevat komentoviranomaiset olivat hänen kanssaan mielellään tekemisissä samoin kuin minäkin. Parempaa hallitsijaa tuon kansan on mahdoton saada. Luku Ententen rynnistys syksyllä 1916-4. Turkin asema oli parantunut Ententen joukkojen lähdettyä Gallipolin Niemimaalta. Enver Pasalle oli käynyt mahdolliseksi antaa joukkoja Saksan ylimmän armeijan johdon käytettäväksi. Hän teki tämän ollen selvillä siitä, että sota Turkkiin nähden nyt ratkaistaisiin toisilla sotatantereilla. Tosin kyllä nämä joukot oli ensin opetettava, vaatetettava ja varustettava. Siihen kului aikaa. Turkin 15. armeijaosasto oli heinäkuun lopulla ja elokuun alussa viety Kalitsiaan, nyt oli yksi ottomaninen divisioona matkalla Varnan seuduille. Enver otti nämä joukot Marsalkka Liman Pasan armeijasta, Marsalkan tehtävänä oli vielä Konstantinopolin ja vähän Aasian suojeleminen. Englantilaiset olivat tunkeneet turkkilaiset pois Siinain niemimaalta. Innokkaasti he parhaillaan rakensivat täysiraiteista rataa ja vesijohtoa. Heti kun nämä molemmat olivat edistyneet kyllin pitkälle, saattoi otaksua vihollisen ryhtyvän toimiin Palestiinaa vastaan. Turkkilaisten voitosta Kutel-Amaran luona ei ollut mitään seurauksia. Englantilainen valmisti Bagradia vastaan uutta yritystä, tällä kertaa kaikesta päättäen perusteellisesti. Täälläkin oli aikaisemmin tai myöhemmin odotettavissa uusia sotatoimia. Kummankin yrityksen täytyi menestyä, jos englantilainen niihin kävi todella käsiksi, kuten nyt näytti olevan laita. Mutta kuta sitkeämmin turkkilainen teki vastarintaa, sitä enemmän joukkoja täytyi englantilaisten siihen käyttää. Sen kautta Turkin armeija sai meillekin välillisesti mitä suurimman merkityksen. Lännessä asemamme sitä tuntuvammin keventyi, kuta urhoollisemmin Turkki piti puoliaan Palestiinassa ja Mesopotamiassa ja kuta enemmän joukkoja Englanti sinne lähetti päämääränsä saavuttaakseen. Tosin sillä oli Intiassa joukkoja, joita se ei hevillä voinut kuljettaa Ranskaan. Tämän voiman käyttäminen Aasian puoleista Turkkia vastaan ei hyödyttänyt asemaamme lännessä. Mutta lisäsi hän kuitenkin sekin brittien sotilaallisia ponnistuksia. Turkkilaisten yritykset Persiassa Hamadanin suunnalla olivat episodeja, joilla ei sodankäyntiin nähden ollut merkitystä. Vähän Aasian itäosissa Trapetsuntin, Erzingenin, Musin linjan länsi ja eteläpuolella seisoivat venäläiset ja turkkilaiset vastakkain tekemättä toisilleen mitään. Kummankin armeijan lukumäärä näyttää vähentyneen aivan erinomaisen paljon. En ole koskaan päässyt selville siitä, paljonko turkkilaisia siellä oikeastaan oli. Ei luutu Venäjän enää tekevän suuria hyökkäyksiä, Venäjällekin oli tämä sotanäyttämö siksi hankala. Turkin armeija oli lopen kulunut. Sekään ei vielä ollut toipunut Balkanin sodasta, kun sen jo täytyi lähteä uuteen sotaan. Sen mieshukka oli taistelujen ja tautien johdosta edelleenkin suuri. Hyvä urhoollinen anatolialainen katosi armeijasta. Epäluotettava arabialainen täyteväki sai yhä enemmän sijaa varsinkin Mesopotamiassa ja Palestiinassa. Joukkoja ei enää voitu saada täysilukuisiksi, niiden muonan hankinta oli huono, varustus vielä huonompi. Kunnollisten upseerien puute varsinkin oli tuntuva. Arvovaltaansa turvautuen koetti Liman Pasha divisionistaan muodostaa yhä uudelleen kunnollisia joukkoja. Mikä oli mahdollista, sen hän sai aikaan. Jos turkkilaiset hänen käsistään taas joutuivat saksalaisen ylikomennon alaisiksi, kuten Galitsiaan tai Romaaniaa vastaan, taistelivat ne jotakuinkin, jopa hyvinkin, mutta jos ne joutuivat turkkilaiseen johtoon, unohtivat ne sangen pian, mitä saksalainen vakavuus oli pannut päähän. Paitsi rahoja Turkki sai meiltä upseereja ja teknillisiä työkuntia sekä sotatarpeita, näitä niin paljon kuin Konstantinopoliin meneväin junaen kovin rajoitettu luku salli lähettää. Liman Pasan divisioonat voitiin siellä varustaa sotatarpeiden kuljetus edelleen Palestiinassa ja Mesopotamiassa tai Kaukaasian rintamalla oleville joukoille oli niin rajoitettu, että niille voitiin hankkia vain mitä jukimmat varustukset. Nämä vähäiset joukot menettivät sen kautta yhä enemmän merkitystään. Turkin rataen kuljetuskykyä koetimme parantaa lähettämällä liikennekalustoa ja teknillistä henkilökuntaa. Turkin hallituksen kanta muita kansallisuuksia kohtaan pysyi jyrkkänä. Huolimatta kehoituksistani ei Turkki ryhtynyt vakaviin toimiin entisen arabilaispolitiikkansa muuttamiseksi. Ehkä jo olikin liian myöhä. Englannin raha teki loput. Arabialaiset kääntyivät yhä jyrkemmin Turkkia vastaan. Ihme oli, että Turkki melkein sodan loppuun saakka piti puoliaan Hedjasin radalla ja Medinassa. Enverkin saapui jo syyskuun alussa Plessiin. Hän oli suurisuuntainen mies ja teki harvinaisen vaikutuksen. Hän oli Saksan uskollinen ystävä. Lämmin myötätunto yhdisti minut häneen. Sodankäyntiin nähden hänellä oli sotilaallista ymmärrystä. Mutta häneltä puuttui perustaa ja työaseet, samoin koulutus. Hänen suuret sotilaalliset lahjansa eivät päässeet oikeuksiinsa turkkilaisten joukkojen lähettäminen Galitsiaan ja Romaaniaa vastaan johtui hänen oikeasta sotilaallisesta tunteestaan. Toiselta puolen hän vaati sotatarpeita semmoiset määrät, että niitä olisi ollut aivan mahdoton toimittaa perille. Suurin osa Sofian kautta Turkkiin menevistä junista käytettiin hiilen kuljetukseen yläslesiasta Konstantinopoliin. Pyysin Enveriä, pyysin Talaatia, joka oli sangen huomattava mies, ja muita turkkilaisia viranomaisia, jotka kävivät luonamme, jos kuinka moneen kertaan edistämään hiilenkaivamista, joka näytti täysin mahdolliselta. Siten he olisivat saaneet tilaa sotatarpeiden kuljetukselle. Olen heidän kanssaan keskustellut rautateiden suuresta merkityksestä sodankäynnille ja osoittanut, kuinka Turkki voisi auttaa itseään. Osakseni ei tullut paljoa ymmärtämystä, ainakaan ei neuvojani otettu varteen. Mutta siitä huolimatta yhä vain vaadittiin, vaikkei voinutkaan olla näkemättä, ettei vaatimuksia otettaisi varteen. Turkki ei puolestaan tehnyt todellisuudessa mitään vuorikaivostensa ja rautateittänsä hyväksi. Konstantinopolissa valta oli lujasti nuorturkkilaisten käsissä. Väestö pysyi syrjässä. Turkin tila ei minun ryhtyessäni toimeeni suinkaan näyttänyt ilahduttavalta, minun täytyi huolella ajatella Mesopotamiaa ja Palestiinaa. Luku Ententen rynnistys syksyllä 1916 -5. Meidän ja liittolaistemme välinen ajatuksenvaihto tapahtui molemmin puolin sotilasasiamiesten välityksellä, milloin ei suoranainen keskustelu ollut mahdollinen. Molemmin puolista yhteyttä Itävalta-Unkarin armeijan ylikomennun kanssa välitti saksalainen kenraali von Kramon, joka hoiti erinomaisella taidolla ja suurella henkilökohtaisella hienotunteisuudella useinkin vaikeata tehtävätään. Hänen ansiostaan suhteemme Itävalta-Unkarin armeijan ylikomentoon kävivät yhä luottavammiksi. Itävalta-Unkarin sotilasasiamies Saksan suuressa päämajassa, sotamarsalkkaluutnantti von Klebs, ei joutunut samassa määrin etualalle. Hänkin oli erinomaisen sovelias henkilö, joka piti aina huolta siitä, ettei väärinkäsityksiä syntynyt, ja oli aina valmis toimimaan rikkomat oman aseveljöiden hengessä. Keskusteluitamme Bulgarian kanssa välitti etupäässä Eversti, myöhemmin kenraali Kantsev, joka oli Bulgarian sotilasasiamies luonamme. Erinomaisen älykäs ja tottunut mies, joka edusti taitavasti Bulgarian etuja, pitäen samalla kuitenkin silmällä suuriakin näkökohtia. Hän oli liiton uskollinen kannattaja. Myöhemmin hän seurasi kuninkaallista herraansa hänen erottuaan Saksaan. Saksan sotilasasiamies Sofiassa, Eversti von Massov, jota tsaari piti suuressa arvossa, sai usein puuttua asioihin ja tuon tuostakin tasoittaa soraääniä, joita bulgaarialaisille ominainen luonnonlaatu helposti aiheutti. Turkin sotilasvaltuutettu, kenraaliluutnantti Tseki Pasha, oli ylhäismielinen Osmani ja Saksan luotettava ystävä, joka edusti armeijaansa erinomaisen tahdikkaasti ja taitavasti. Saksan edustaja Konstantinopolissa, kenraali von Lossov, oli erikoisen perehtynyt Turkin oloihin ja Enverin persoonallinen ystävä. Asiain luonteen mukaista oli, että käännyimme usein hänen puoleensa kun Turkin ylimmässä armeijan johdossa saksalainen oli yleisesikunnan päällikkönä, ensin kenraali Bronsart von Schellendorf, sitten kenraali von Siegt muodostui yhteytemme sen kanssa erikoisen luottavaksi. Marsalkan ja minun tullessa Plessiin oli parhaillaan harkinnan alaisena kysymys yhteisestä sodanjohdosta neliliitolle taktilistrategisella alalla, minä kannatin sitä lämpimästi ja minulle tuotti tyydytystä, kun siitä pian tuli tosi. Hänen majesteetilleen keisarille tuli kuulumaan viimeinen ratkaisu, kenraalisotamarsalkka sai määrätä toimeksi saaneena. Käytännössä johto oli rajoitettu, meiltä puuttui selvä käsitys liittolaistemme armeijain sisäisestä arvosta, emmekä siitä syystä esimerkiksi voineet määrätä, että Itävallan rajalle Italiaa vastaan oli jätettävä vain niin ja niin monta divisioonaa. Käytännössä olivat molemminpuoliset välipuheet tarpeen, ja nämä välipuheet takasivat joka tapauksessa Saksan ylimmälle armeijan johdolle jonkinlaisen arvovallan, joka osoittautui hyödylliseksi. Kenraalisota ja minä siis olennaisella tavalla johdimme sotaa länsi- ja itärintamalla Dobrudshaa myöten etelässä. Siitä, miten sotaa Romaaniaa vastaan oli käytävä, oli meidän sovittava liittolaistemme ensisijassa Itävalta Unkarin kanssa. Tesenissä olevan Itävalta-Unkarin armeijan ylikomennon alle kuuluivat arkkiherttua Kaarlen armeijaryhmä ja ne joukot, joita parhaillaan saapui Siebenburgeniin. Mutta ne olivat niin riippuvaiset niistä toimenpiteistä, joihin meidän tuli ryhtyä, ettei se todellisuudessa muuttanut ylimmän armeijan johdon suorittamaa yhtenäistä johtotyötä. Italian ja Albanian rintamat olivat yksinomaan kenraali von Konradin työalana. Makedonian rintaman, Bulgarian ja Turkin olot vaativat mitä suurimmassa määrässä huomiotamme, mutta niihin nähden emme voineet toimia ratkaisevina tekijöinä. Yhteisen sodanjohdon perustamisesta johtui myös, että liittoutuneiden ylimmät armeijan johdot kääntyivät meidän puoleemme, milloin niiden kesken esiintyi erimielisyyksiä. Bulgarian ylin armeijanjohto antautui Balkanin asioissa hyvin vastahakoisesti tekemisiin Turkin ja Itävalta-Unkarin ylimmän armeijanjohdon kanssa, ja nämäkin keskustelivat mielummin meidän kuin Bulgarian ylimmän armeijanjohdon kanssa. Ruku Ententen rynnistys syksyllä 1916 6. Hänen majesteettinsa keisari oli ylin sotaherra. Hänelle kuului armeijan ja laivaston korkein komentovalta armeijain ja laivaston ylipäälliköt olivat hänen alaisiaan. Toimivan armeijan yleisesikunnan päällikkö johti sotatoimia itsenäisesti hänen majesteettinsa tahdosta, ratkaiseviin päätöksiin vaadittiin keisarin hyväksyminen. Komentovaltaa hänellä ei ollut. Keisari siis oli ylimmän armeijan johdon päämies. Kun muistelmissani käytän tätä nimitystä ahtaammassa, toimivan armeijan yleisesikunnan merkityksessä, noudatan yleistä, vaikka tosin erehdyttävää kielenkäyttöä. Amiraaliesikunnan päällikkö oli merisodan johdon edustajana samanarvoinen kuin toimivan armeijan yleisesikunnan päällikkö. Merisodan käyntiin nähden hänellä oli samat oikeudet ja velvollisuudet kuin tälläkin. Yleisesikunnan ja amiraaliesikunnan yhteistyö on aina sujunut hyvin. Brusselin ja Varsovan kenraalikuvernöörit kuuluivat suoraan keisarin käskyvallan alle ja politiikkaansa nähden ne olivat riippuvaiset valtiokanslerista. Sotilaallisissa asioissa ne noudattivat ylimmän armeijan johdon toivomuksia, kerrankin oli hänen majesteettinsa käsky tarpeen, kun oli Varsovan kenraalikuvernöörin alueelta saatava hevosia. Muu vallattu alue oli kenraalimajoitusmestarin ja samalla ylimmän armeijan johdonkin vaikutuksen alainen. Tämän alueen varsinaisia valtiaita olivat armeijan ylikomennot. Preussin, Bayerin, Saksin ja Württembergin sotaministeriöt olivat meidän kanssamme tasa-arvoisia. Niiden edustajat olivat suuressa päämajassa, liittovaltioiden ministeriöiden puolesta olivat edustajoita asianomaisten miehistöjen sotilasvaltuutetut. Bayerin edustajat vaihtuivat usein. Viimeiset olivat kenraali von Hartz ja hänen jälkeensä kenraali Köberle. Saksia ja Württembergia edustivat kenraalit von Eulitz ja Kraevenitz, jonka sijaan myöhemmin tuli everstiluutnantti Holland. Nämä herrat huolehtivat samalla ylimmän armeijan johdon luona miehistöjensä eduista. Selvää on, ettei Saksankaan armeijassa voitu välttää miehistöjen välistä kateutta. Jos syntyi vaikeuksia paikassa tai toisessa, saattoi kontingentti joskus vierittää syyn toisen niskoille. Toisen kerran sen mieshukka oli ollut liian suuri, toisen kerran sillä muka oli ollut liian vähän toimintatilaisuutta. Henkilökysymyksiäkin oli sotilasvaltuutettujen kanssa harkittava. Näiden herrain yhteistyö ylimmän armeijan johdon kanssa sujui hyvin. Heidän on täytynyt varmaan saada minusta se käsitys, että minä otin puolueettomasti huomioon heidän etunsa. En ole koskaan tehnyt eroa näiden neljän kontingentin välillä. Kaikki ne täyttivät velvollisuutensa, itsekussakin oli sekä hyviä että heikompia divisioonia, vain Württembergillä oli pelkästään hyviä. Sama tunnustus voidaan antaa Badeninkin divisioonille, vaikka ne eivät muodostaneetkaan omaa kontingenttia. Eriheimoisuudesta huolimatta armeija pysyi lujasti koossa. Vasta pitkällisen hajoittavan työn onnistui saada aikaan jonkinlaista ristiriitaa Bayerin ja Preussin joukkojen välillä. Mutta korkeampi upseeri pysyi tästäkin vapaana. Preussin sotaministeriön edustaja oli majuri Stihler von Heidekamp. Lämpimällä antaumuksella hän otti osaa moniin huoliini. Sotaministeriöt täyttivät vaatimuksemme monella alalla ne olivat minulle uskollisia apulaisia. Semmosissa asioissa kyllä, joissa sodan pakko kouraisi syvään kansan sisäiseen elämään, eivät asianomaiset miehet voineet vapautua kotimaassa puhaltavasta hengestä, he eivät voittaneet sitä, vaan alistuivat sen alaisiksi eivätkä sen johdosta tuoneet armeijalle sitä, mitä se niin pakottavasti tarvitsi. Sijaisiina toimivien komentavain kenraalien kanssa olen ollut tekemisissä vain isänmaallisen opetustoimen johdosta. He eivät ylimmältä armeijan johdolta saaneet minkäänlaisia ohjeita. Piiritystilaa koskevan lain nojalla he olivat täydelleen itsenäisiä ja kuuluivat sotaministeriö itsensä alle, kun valtiopäivät syksyllä 1916 olivat perustaneet sotilasylikomentajan viran. Bayerissa oli laita jo ennen ollut näin. Preussin sotaministerillä tuli näin ollen olemaan suuri merkitys sodan voitokkaaseen päätökseen nähden. Hänen vastuunalaisuutensa oli kasvanut entistä suuremmaksi, hänen tuli nyt kaikella voimallaan vaikuttaa valtiokansleriin ja saada hänet toimimaan kansan hengen vahvistamiseksi kotimaassa, jotta armeijan henki ei huonontuisi, ja vielä hänen piti alueellaan teroittaa mieliin valtiojärjestyksen säilyttämistä, jos sitä yritettäisiin järkyttää. Tätä odotti armeija Preussin sotaministeriltä. Komentavain kenraalien sijaisten asema menetti merkitystään valtakunnan johdon kannan ja sotilasylipäällikköä koskevan lain johdosta. Se olikin tämän lain tarkoitus, ensi ensisijassa se juuri kohdistui heitä ja heidän toimintaansa vastaan. Epäilemättä kirjavuus yhdistyslain tulkitsemisessa ja sensuurin käyttämisessä ja monessa muussa asiassa olikin paha ja omiaan synnyttämään sekaannusta. Parempi olisi ollut, jos hallitusvallalla olisi ollut yhdenmukainen luja käsitys. Tätä kuitenkin puuttui, eikä sotaministerikään saanut sitä aikaan. Kuta enemmän valtiokansleri myöntyi puolueiden vaatimuksiin, sitä enemmän epävarmuus levisi Berliinistä maaseudullekin. Komentavain kenraalien sijaisten itsenäinen toiminta lakkasi yhä enemmän. Laki, joka perusti sotilasylipäällikön toimen ja joka olisi saattanut olla hyvä, kävi vaikutuksiltaan meille turmioliseksi. Sotilaskabinetin päällikkö, joka virassaan oli vastuunalainen vain keisarille, oli niin ikään viranomainen, jonka kanssa ylimmän armeijan johdon tuli olla tekemisissä tasa-arvoisuuden pohjalla. Tämä viranomainen työskenteli vakaasti ja tunnollisesti. Mielipiteensä se muodosti yksin omaan komentoviranomaisten kertomuksien perusteella. Armeijan johtajista ja komentavista kenraaleista se kysyi minunkin mielipiteitäni. Muutoin eivät henkilöasiat ensinkään kuuluneet ylimmälle armeijanjohdolle, johdolle, ainoastaan yleisesikunnan upseereihin nähden minulle kuului moraalinen vastuunalaisuus, myöskin mitä ritarimerkkien jakoon tulee. Olisin kovasti suonut, että sotilaskabinetin johdossa olevat miehet olisivat omasta kokemuksestaan tunteneet tarkoin sodan ja voineet arvostella upseerikunnan tarpeita. Nyt se työskenteli liiaksi rauhanaikuisten kaavojen mukaan eikä riittävästi asettanut esiin lujia luonteita. Ritarimerkki-kysymykset, joiden merkitystä armeijalle ei ole arvattava liian vähäiseksi, kuuluivat sotilaskabinetin päällikön ratkaistaviin. Niihinkin nähden hän piti johtonaan armeijan ylikomentojen esityksiä. Valitettavasti viipyi liian kauan ennen kuin ehdokkaat saivat ritarimerkkinsä. Pitkien ponnistuksien jälkeen onnistui ylimmän armeijan johdon painostuksellaan saada haavoitettujen kunniamerkki hyväksytyksi. Siirtomaasodan johto oli valtakunnan siirtomaaviraston valtiosihteerin käsissä. Hänen ja yleisesikunnan välillä ei rauhankaan aikana ollut läheistä yhteyttä siirtomaiden sotatoimiin nähden. Kenraali Kreivi von Schlieffen oli vasta 1904 erikoisella käskyllä saanut toimekseen sotatoimien johdon Lounais-Afrikassa. Valtakunnan siirtomaavirasto ei ole pitänyt riittävää huolta siirtomaiden puolustuskyvystä. Hyötyä, jonka Ranska sai siirtomaa-alueeltaan sodankäynnilleen, ei voida kyllin korkeaksi arvata. Se käytti varsinkin kesällä 1918 sotaan suuressa määrin tummaihoisia. Sitä me emme tietysti olisi tehneet missään tapauksessa, mutta paremmin olisimme voineet käyttää siirtomaitamme hyödyksemme. Itä-Afrikan saksalainen sankarijoukko kykeni vetämään vastaansa voimallisen vihollisen. Tätä ei voitu käyttää Turkkia vastaan, vaan tänne täytyi varmaankin osaksi lähettää toisia joukkoja, jotka lopulta säästyivät länsirintamalta. Mielenkiinnolla olen seurannut siirtomaasotaa ja minua hämmästytti, ettei Lounais-Afrikassa toimittu tarmokkaammin. Sen ei olisi tarvinnut kukistua niin nopeasti. En näe syytä, mistä se johtui. Kotimaan vähäinen huolenpito siirtomaittemme puolustuskyvystä ei voinut olla ainoa syy. Itä-Afrikassa kenraali von Letto Vorbeck piti syksyllä 1917 puoliaan Rufidjin ja Rovuman välillä ja myöhemmin portugalilaisella alueella aina sodan loppuun saakka. Loistava esimerkki saksalaisesta urheudesta vieraassa maanosassa. Ylin armeijan johto ja valtiokansleri olivat tasa-arvoiset. Niidenkin yhteisenä huippuna oli hänen majesteettinsa. Yhteytemme valtakunnan hallituksen kanssa kävi piankin Sangen vilkkaaksi, vaikka tosin Sangen masentavaksi. Hallitukselle tekemämme ilmoitukset siitä, mitä sodankäynti ehdottomasti odotti siltä, jotta Saksan kansa kykenisi voittamaan, eivät saaneet tarpeellista vastakaikua sotilaallisten etujen edustus kaikissa ulkopoliittisissa kysymyksissä sodan aikana ja rauhan solmimista varten tuotti myös monta kosketus- ja samalla hankauskohtaakin. Berliinissä oleva hallituskoneisto teki ylenmäärin kömpelön vaikutuksen. Jaostot työskentelivät liiaksi paljon rinnakkain ilman vähintäkään keskinäistä kosketusta, usein vasen käsi ei tiennyt, mitä oikea teki. Bismarck saattoi saada jaostot onnelliseen yhteistyöhön, sodan aika isille valtiokanslereille se ei ollut mahdollista. Molemminpuolinen yhteys kävi yksinkertaisemmaksi ja paremmaksi, kun valtiokansleri helmikuusta 1917 alkaen lähetti ylimpään armeijan johtoon oman edustajansa, ensimmäisenä alivaltiosihteeri von Steinin, josta puhalsi raikas tuulahdus koko ajan, jonka hän oli luonamme. Syksyllä 1917 tuli Kreivi Limburg Stirum luoksemme, mies, jonka tottumukseen ja runsaihin tietoihin yhtyi lämmin isänmaallinen mieliala. Seurustelu hänen kanssaan tuotti minulle vilpitöntä iloa. Melkein samasta ajasta alkaen edusti ylintä armeijan johtoa valtiokanslerin luona Berliinissä Eversti, myöhemmin kenraali von Winterfeld. Hän suoritti vaikean tehtävänsä antaumuksella ja hienolla älyllä. Ylimmän armeijan johdon täytyi lisäksi olla tekemisissä monen muun valtakunnan viraston ja liikenneasioissa suurten liittovaltioidenkin hallitusten kanssa. Voimakkaan valtiomahdin puute tuntui kipeästi. Valtiollinen monimuotoisuutemme kävi tuntuvaksi. Asiaa ymmärtävät korkeammat bayerilaiset upseerit lausuivat toivomuksen, että perustettaisiin valtakunnan sotaministeriö. Minä en voinut muuta kuin kannattaa tätä ajatusta ja pyysin heitä kotimaassaan toimimaan sen puolesta. Päiväjärjestyksessä on nyt Saksan perustuslain yhtenäiseksi tekeminen. Tapahtukoon se siten, että se on isänmaallemme uusi kehitysaskel. Älköönkä tällöin unohdettako, mitä Saksa on Preussille ja liittovalloille velkaa? Puolueettomissa valtakunnissa olivat ylimmän armeijan johdon käytettävinä sotilasattasheet, samoin kuin rauhankin aikana. He kuuluivat asianomaisen lähettilään alle eivätkä harjoittaneet politiikkaa. Sotilaallisista asioista he tekivät ilmoituksia suoraan yleisesikunnalle, jättäen lähettiläälle jäljennyksen. Tämä menettelymuoto ei tuottanut minkäänlaisia vaikeuksia. Propagandankin alalla sotilasattasheet työskentelivät yksissä neuvoin lähettiläiden kanssa. Siihen kuuluvat ohjeensa he saivat Eversti von Haefteniltä. Liittolaisvalloissa sotilasattasheilla oli samanlaiset tehtävät. Hekin pysyivät erillään politiikasta. Etupäässä he olivat Saksan ylimmän armeijan johdon yhdyssideupseereina liittolaisarmeijain ylikomennoissa. Rukuu ententen rynnistys syksyllä 1916 7. Syyskuun viidentenä kenraalisota marsalkka ja minä lähdimme länteen ensimmäiselle maatkalemme. Matkustimme Tsarlevillen kautta, jossa suuri päämaja vielä oli, Kambraihen Bayerin kruununprinssin Rupprehtin päämajaan. Tsarlevillen edustalla tervehti meitä kruununprinssi. Kenraalisota Marsalkan kunniavartiona oli komppania von Rohrin kuuluisasta rynnäkköpataljonasta. Ensi kerran näin nyt suljetun rynnäkköpukuisen joukon päässä teräskypärä, joka oli osoittautunut niin erinomaisen hyödylliseksi. Meille se itärintamalla oli tuntematon. Kruununprinssi oli erittäin tyytyväinen siihen, että hyökkäys Verdunia vastaan oli keskeytetty, siten oli toteutunut, mitä hän jo kauan oli toivonut. Hän kosketteli sitten muita kysymyksiä ja huomautti minullekin haluavansa rauhaa, mutta hän ei sanonut minulle, miten se olisi saatavissa ententeltä. Saarlevillessä kenraalisotamarsalkka kohtasi suuren päämajan herrat. Ylimmän armeijan johdon jako kahteen ryhmään ja Plessin ja Tsaarlevillen ylen pitkä välimatka oli kokonaisuuteen vaikuttanut melko häiritsevästi. Hyvät kaukopuhelin- ja kaukokirjoitusyhteydet eivät voineet korvata suullista keskustelua. Olisin mielelläni yhdistänyt päämajan länteen, en tosin kuitenkaan Tsaarlevilleen, joka oli epäedullisella paikalla. Belgiassa ja Ranskassa oli Saksan joukkojen kestettävä taistelun koko raskaus sen leppymättöimmässä muodossa. Halu olla sitä paikallisesti lähellä oli luonnollinen mutta ylimmän armeijan johdon täytyi jäädä plessiin sotatoimet Romaaniaa vastaan, kun edellyttivät läheistä yhteyttä Tesenissä olevan kenraali von Konradin kanssa. Suuri päämaja siirrettiin sen vuoksi itään ja majoitettiin plessiin, kattovitsiin ja muihin paikkoihin. Seitsemännen aamupäivällä keskustelimme Keimbraissa kiivaan kamppailun riehuessa sommella. Kaikki olivat näiden ylenmäärin ankarain taistelujen vaikutuksen alaisina. Länsirintaman järjestely ei siihen aikaan ollut onnistunut. Armeijain yhdistäminen armeijaryhmiksi ei vielä ollut kehittynyt kyllin pitkälle. Kruununprinssi Rupprehtin armeijaryhmä oli syntynyt elokuussa Sommen taistelun vaikutuksesta. Se käsitti nyt Arrasin edustalla olevan kuudennen armeijan, jota kruununprinssi Rupprecht siihen saakka oli itse komentanut, ja molemmat taisteluarmeijat, ensimmäisen ja toisen armeijan, joita johtivat kenraalit Fritz von Bilow ja von Galwitz. Saksan kruununprinssin armeijaryhmä oli vanhempi, se oli muodostettu Reimsin luona olevasta kolmannesta armeijasta, Verdunin edustalla olevasta viidennestä, jota kruununprinssi itse johti, ja Lothringissa ja Elsassissa olevista armeijan osista A ja B armeijaryhmämuodostuksen ulkopuolella olivat neljäs armeija, jota kenraalisotamarsalkka Württembergin herttua Albrecht johti sotajoukon oikealla sivustalla ja kenraalieversti von Subertin johtama seitsemäs armeija molempain armeijaryhmäin välissä. Muutoksiin ei aluksi ryhdytty, seitsemäs armeija vain liitettiin kruununprinssi Rupprehtin johtoon ja pian sen jälkeen muodostettiin Saksan kruununprinssiä varten erikoinen armeijaryhmäkomento. Ylimmän armeijan johdon tarvitsi nyt enää antaa käskyjä vain kolmeen paikkaan. Länsirintaman järjestelyn täydelliseen uudistukseen oli vasta taistelulevon jälkeen ryhdyttävä. Neljännen armeijan esikunnan päällikkö, kenraali Ilse ja kruununprinssi Rupprehtin ja Saksan kruununprinssin armeijaryhmäin esikunnan päälliköt, kenraalit von Kuhl ja von Lutwitz esittivät yleispiirtein rintamaosainsa olot. Eversti von Losberg syvällä vakavuudellaan ja Bronsart von Schellendorf virkkaalla tavallaan täydensivät kenraali von Kuhlin esitystä Sommen taistelusta kuvaamalla sen sisäistä menoa. Tähänastinen alueen menetys ei mielestäni merkinnyt paljoa, se voitiin vielä kestää, mutta äärettömän tärkeä oli sitä vastoin kysymys, miten se voitaisiin tulevaisuudessa ehkäistä ja samalla sen seurauksena ilmenevä voimamme yhä jatkuva heikontuminen. Minun oli voimasuhteista päästävä selvyyteen samoin kuin siitäkin, vieläkö taktilliset käsityksemme olivat oikeat. Edellinen oli helppoa, jälkimmäinen sanomattoman vaikeata. taktillisissa kysymyksissä mielipiteet törmäsivät yhteen aivan samalla tavalla kuin kaikissa valtiollisissa ja taloudellisissakin kysymyksissä. Tässä suhteessa on yhtä vaikeata vaikuttaa vakuuttavasti, ilmiöt todetaan, mutta perussyyt kielletään. Niitä on sen vuoksi vaikea korjata. Joukkojen kestävyys on suuri. Niin oli asian laita rauhan aikana, sama se on sodassa. Kuva, jonka olin itselleni luonut Verdunin ja Sommen rintaman oloista, täytyi minun nyt kuulemani perustuksella nähdä vielä melkoista synkemmissä väreissä. Ainoa valoisa värisävy oli saksalainen sankarius, joka isänmaan puolesta kärsi vaikeinta, mitä kärsiä saattoi. En voi toistaa niitä liikuttavia taistelukuvauksia, jotka kuulin. Kauneimman, mitä siitä on julkaistu, on eräs karaistuneen hampurilainen rykmentin nuori upseeri kirjoittanut. Siinä on sankariruno suorasanaisessa muodossa. Minulle selveni, mitä äärettömiä vaatimuksia uusi toimi asetti sotamarsalkalle ja minulle ja mitä vaatimuksia me asetimme lännessä taisteleville joukoille ja niiden johdolle heikontaessamme niitä yhä, jotta kaakossa voisimme ryhtyä hyökkäykseen. Valtava lentejien hyvin ohjaama tykistö oli sommen luona suunnattomin ammusmäärin nujertanut ja murskannut tykistömme. Jalkaväkemme puolustuskyky oli siihen määrään lopussa, että vihollisen joukkohyökkäys onnistui. Emme menettäneet vain sielullista joustavuutta, vaan suuren verenhukan lisäksi menetimme vielä vankeina melkoisen määrän ja paljon sotatarpeita. Päällikköjen toiveet keskittyivät siihen vaatimukseen, että oli kiireimmiten saatava lisää tykistöä, ampumatarpeita, lentäjiä ja ilmapalloja sekä paremmat mahdollisuudet miehistön vaihtoon hankkimalla enemmän ja ajoissa vereksiä divisioonia ja muita joukkoja. Näiden vaatimusten tyydyttäminen kävi helpommaksi sen kautta, että luovuttiin hyökkäyksestä Verdunia vastaan, meidän täytyi kuitenkin ottaa lukuun, että siellä edelleenkin menetettäisiin paljon väkeä paljaastaan paikallisten olojenkin vuoksi. Mahdollistahan oli, että ranskalainen itse ryhtyi linnoituksesta hyökkäämään. Verdun jäi avoimeksi, voimia kuluttavaksi mätähaavaksi olisi ollut suotavampaa, että asemat olisi siirretty taapäin suppiloalueella. Verdunin taistelun paikallisista vaikeuksista minulla ei silloin ollut oikeata käsitystä. Linnotus vaati sommen ohella yhä vakavaa huomiota, siitä huolimatta viidennen armeijan täytyi luovuttaa melkoiset määrät tykistöä ja lentäjiä. Muiden armeijain suhteen oli meneteltävä häikäilemättömämmin. Niiden tuli venyttää rintamiaan ja vapauttaa taistelurintamaa varten divisioonia, tykistöä, lentäjiä ja ilmapalloja. Itsestään selvää on, että sen johdosta syntyi heikkoja kohtia, siihen saimme tyytyä, jos mieli kyetä sommella puolustukseen. Mutta siihen taas oli pakko, selkäpuolella ei ollut asemia. Ylin armeijan johto saattoi lisäksi turvautua muutamiin uusiin divisiooniin, jotka vähitellen valmistuivat. Tykistö- ja ilmataistelusuhteiden täytyi vähitellen käydä rintamalla suotuisammiksi, kun annetut määräykset oli pantu toimeen, ammuskysymys vain jäi sulettavaksi, vaikka riistetinkin toisilta rintamilta ampumatarpeita. Jos divisioonain toimittamista edistettiin, näytti käyvän mahdolliseksi vähitellen saada Rupprehtin armeijaryhmän olot sille kannalle, ettei sen enää tarvinnut elää vain kädestä suuhun. Siinä tapauksessa saattoi toivoa, että divisioonia vapautettaessa ja rintamalle tuotaessa niiden pysyvä jaoitus voisi säilyä. Tähän minun täytyi armeijan sisäisen rakenteen ja joukkojen säästämisen vuoksi panna mitä suurin paino. Asiain nykyisellä kannalla kärsi huolenpito sekä miehistä että hevosista haittaa. Kun ylin armeijan johto oli tehnyt voitavansa, vaadin kaikella ankaruudella, että joukkoyhtymät oli pidettävä koossa. Siihen saakka se olojen pakosta oli ollut mahdotonta. Voimain erikoisen lisätuonnin ohella jäi uupuneiden divisioonain vaihtaminen toisiin pysyväksi välttämättömyydeksi. Sotatoimiosastollani oli Sangen olennaisena tehtävänä pitää aina saatavissa divisioonia, joita voitiin käyttää Sommen taistelussa. Se oli Sangen vaikea ja vastuunalainen tehtävä. Joukon tilasta oli oltava hyvin selvillä ennen kuin voitiin määrätä, että se oli rauhalliselta rintaman osalta siirrettävä ja asetettava enemmän tai vähemmän tärkeihin taistelurintaman kohtiin. Niitä apujoukkoja, jotka taistelun varalle poistettiin jostakin osasta rintamaa, ei voitu paikalla käyttää toisaalla. Säännölliset tulo- ja menolähetykset rasittivat jo ylenmäärin ratoja. Nyt oli tämän lisäksi vielä pantava liikkeelle valtava määrä junia. Siten kului pakostakin pari-kolme viikkoa, ennen kuin kaikki, mitä nyt oli varattu, todella oli määräpaikallaan. Mutta siihen mennessä saattoi vihollisen menestys tehdä tyhjäksi kaikki laskut ja uusia tehtäviä ilmaantua. Kohtalo sai ratkaista, vihollisellakin oli sanansa sanottavana. Lähinnä tehtiin, mitä hetken ahdingossa voitiin aikaan saada. Taktillisella alalla täytyi meille onnistua saada uudelleen etusijalle tykistötaistelujen hyökkäyksellinen johto, joka ennen rynnäkköä ruhjoo vihollisen tykistön ja jalkaväen. Tykkien ja ammuksien heikommuuden vuoksi olimme siitä luopuneet. Sulkutulesta oli tullut luuroteltu yleislääke. Jalkaväki tahtoi sitä, mutta se on kuitenkin sekoittanut paljon terveitä käsityksiä. Vaikka sulkutuli olikin teoriassa hyvä, Täytyi sen kuitenkin liiankin usein menettää tehonsa vihollisen ammuksien myrskysateessa. Turvautuen sulkutuleen jalkaväkemme laimin löi liian helposti tehokkaan itsenäisen puolustuksen. Samalla kuin taisteluun tarvittavien tykkien ja ammusten lukumäärää lisättiin, mikä oli tykistön tehokkaan käyttämisen välttämätön ehto, oli korkeampien päällikköjen tehtävänä oleva tulen ohjaus saatava täsmällisemmäksi ja ilmassa tehtävien havaintojen avulla tähtäys tarkemmaksi. Useiden muiden upseerien kanssa kannatin tykistötaistelun johtoa pääasiallisesti divisionittain korkeampien viranomaisten tarkkain käskyjen mukaisesti. Tämä tosin synnytti vastustusta, mutta vähitellen ajatus kuitenkin tunnustettiin oikeaksi. Jokaisen divisioonan komentajan tuli saada erikoinen korkeampi tykistöupseeri tämän asellajin käyttöä varten. Tämmöisen viranomaisen puute kävi kipeästi tuntuvaksi. Tykistö ja lentäjä oli saatava lähemmäksi toisiaan. Lentäjän tuli mieltyä tulen ohjaamiseen. Taistelu korkealla ilmassa, jota lisäksi odottivat korkeat kunnianosoitukset ja maininta armeijan tiedonannoissa, oli innostuttavampaa ja ihanampaa kuin tykkitulen ohjaus, jossa kaikesta huolimatta oli mahdoton ketään tyydyttää. Tykkitulen ohjauksen suurta merkitystä voitiin vasta vähitellen ruveta käsittämään. Taistelukeinona maassa olevia maaleja vastaan lentokoneet eivät silloin vielä esiintyneet niin suunnitelmallisesti kuin 1917 ja varsinkin 1918, mutta jo Sommen taistelussa matalalta lentävät vihollisen lentejät vaikuttivat konekivääritulellaan aivan suhdattomasti jalkaväkeemme. Siihen eivät niinkään olleet syynä veriset tappiot kuin se tunto, että vihollinen keksi ja tavoitti semmosistakin paikoista, missä siihen saakka oli ollut turvallista. Tämä masentava tunne oli alussa niin voimakas, että kivääri ja konekivääri useinkin jäivät käyttämättä, vaikka niiden käyttäminen olisi ollut sangen tarkoituksen mukaista. Jokaisen taistelun lopullinen ratkaisu riippuu perimmäisenä jalkaväestä. Olen ollut jalkaväensotilas, olen ollut sitä kaikesta sielustani ja sanoin pojillenikin, menkää jalkaväkeen. He tekivät niin, vasta myöhemmin he seurasivat houkutusta ja nousivat monen muun nuoren miehen kerralla ampumahaudoista antautuakseen lentäjän vapaaseen toimeen. Jalkaväen vanhan ohjesäännön kaunis lause, jalkaväki kantaa taistelun päärasituksen ja sen ovat suurimmat uhrit, sen vuoksi sitä odottaa suurin kunniakin, on aina pysyvä sotilaallisena totuutena. Jalkaväen kannettava taakka on valtava, sen on tämäkin sota osoittanut. Maata paikallaan vihollisen rumputulen alaisena, liassa ja ravassa, kosteassa ja kylmässä, nälissään ja janoissaan tai kyykkiä yhteen sulottuina maanalaisissa käytävissä, Kuopissa ja kellareissa vihollisen ylivoimaa odotellen ja nousta varmasta suojasta hyökkäämään tuhoa tuottavaa vihollista vastaan, katsella kuolemaa silmästä silmään, on miehen työtä. Se on mahdollista vain siinä tapauksessa, että voimaa antaa mieskuri, jota kannattaa rakkauden tunne isänmaata kohtaan ja syvällä sydämessä uinuva velvollisuuden käsky. Se kunnia on suuri mutta suurin palkka on se ylpeä tietoisuus, että on kotimaata palvelut vielä enemmän kuin muut, oman miehuuden kautta saavutetun voiton tunne. Kotia jääneet miehet eivät voi kyllin usein pitää tätä mielessään. Moisen sankariuden edessä niiden tulee vaieten paljastaa päänsä ja olla puhumatta. Saavutuksia arvosteltaessa ovat kaikki ne tasa-arvoisia, jotka ovat taistelleet kuten jalkasotilas pionierit, ratsuväen ampujat tai kenttätelegrafistit ansaitsevat saman kunnian. Heihin kaikkiin sopii vanhan ohjesäännön kaunis lause. En tällä lausunnolla tahdo vähentää sitä, mitä muut asellajit ovat aikaan saaneet. Ylin armeijan johto antoi kaikille samalla huolella ja samalla kunnioituksella tunnustuksensa, lentäjälläkin on voittajan mieli, tuo syvää tyydytystä tuottava tunne, tässä mies merkitsee jotain mutta hänen ei tarvitse kestää taistelun repiviä vaikutuksia. Tykistön täytyi kestää samantapaista kuin jalkaväenkin. Kuta kauemmin sotaa kesti, sitä suuremmiksi kasvoivat sen tappiot sekä puolustuksessa että hyökkäyksessä, siitä tuli yhä enemmän taistelun ja rintaman vankkuuden tuki. Siitä huolimatta ei tykistynkään tarvitse kieltää vääräksi tuota jalkaväestä sanottua lausetta. Oikeassa se oli noustessaan sitä käsitystä vastaan, että jalkaväki muka on pääase. Valitettavasti oli tämä pääsyt erehdyksestä pujahtamaan erääseen tykistöä varten laadittuun ohjesääntöönkin. Pääaseita ei ole. Kullakin on oikeutuksensa, sillä kaikki ovat tarpeen. Ei tulla toimeen ilman yhtäkään niistä. Se mitä Cambridgeissa sain kuulla jalkaväestämme sen taktiikasta ja varustuksista oli minulle erinomaisen tärkeää. Oli varma, että jalkaväki taisteli liian ahtaassa, liian jäykästi, se takertui liiaksi kiinni alueen säilyttämiseen, suuri mieshukka oli siitä seurauksena. Syvät katetut käytävät ja kellarit muodostuivat usein tuhoisiksi ihmisansoiksi. Kiväärin käyttäminen oli joutunut unohdukseen, käsikranaatista oli tullut pääase ja jalkaväen varustus konekivääreillä ja muilla ampuma-aseilla oli jäänyt paljon jäljelle vihollisen vastaavista toimenpiteistä. Kenraalisota Marsalkka ja minä saatoimme aluksi vain pyytää, että etumaiset linjat yleensä miehitettäisiin ohuemmalta, syvät käytävät hävitettäisiin ja luovuttaisiin kaikista semmosista kaivannoista ja maakappaleista, joiden jäykkä säilyttäminen oli merkityksetön yleiselle toiminnalle, mutta tuotti erikoisia tappioita. Jalkaväen muut opetus- ja varustuskysymykset voitiin vain vähitellen panna alulle. Käsikranaattien pääsy etualalle oli johtunut siitä, että ne kaivantosodassa voitiin heittää turvapaikoista ja näitä hyväksi käyttäen, jota vastoin kiväärin käyttäminen vaati poistumaan suojan takaa. Läheltä taisteltaessa omissa aloitteissa ja vihollisen nyt tehdessä suurhyökkäyksiään, joissa mies äkkiä joutui miestä vastaan, oli käsikranaatti mukavampi ja tottumattomankin taistelijan helpommin käytettävä ase kuin kivääri, joka lisäksi helposti likaantui. Tämä oli ymmärrettävää, mutta jalkaväen tuli kyetä omin voimin torjumaan vihollinen päältään ja taistelemaan sitä vastaan matkan päästä. Jos taisteltiin vain mies miestä vastaan, kävi vihollisen miesluku helposti ratkaisevaksi. Jalkamies oli granaatin vuoksi unohtanut ampumisen. Sitä oli hänelle uudelleen opetettava. Hänen täytyi ruveta uudelleen luottamaan kivääriinsä, sitä varten hänen tuli osata sen käyttöä. Helppo oli tätä huomauttaa, sanomattoman vaikeata saada tässä todella jotain aikaan. Täyteväkemme lyhyen palvelusajan vuoksi ei se enää onnistunutkaan niin moneen kertaan kuin sitä koetettiinkin. Se olisi ollut mahdollista vain pitkän perusteellisen harjoituksen avulla rauhan aikana, sillä se saa ampujan taistelun vaikutuksen alaisena ampumaan koneellisesti vihollisen jalkaväessä oli jo aikoja sitten ihmisen voimaa laajassa mitassa koneella kohotettu, me sitä vastoin työskentelimme vielä liiaksi ihmisellä. Meillä oli täysi syy mitä tarkimmin säästää yksilöjä. Tässäkin oli saatava aikaan perinpohjainen muutos, konekivääristä oli tehtävä jalkaväen tulivoiman pääase. Jalkaväkikomppanian tuli saada uudeksi aseeksi kevyt konekivääri, jonka käyttämiseen se luovutti niin vähän kiväärillisiä miehiä kuin suinkin. Se konekiväärimme, joka konekiväärikomppanioilla oli, oli siihen liian raskas. Voidaksemme aivan pian vahvistaa jalkaväen tulen tehoa ainakin valtavan sotanäyttämämme polttavimmilla kohdilla, päätimme perustaa erikoisia konekiväärijoukkoja, tarkka-ampuja osastoja. Tähän oli jonkinmoisia runkoja jo olemassa, ne oli nyt yhdistettävä ja laajennettava. Miinain ja granaattien heittäjäin tuli lisäksi vahvistaa jalkaväen taisteluvoimaa. Kaikkien pikalatausaseiden valmistusta oli edistettävä. Ja vihdoin oli järjestettävä jalkaväen kehittäminen hyökkäysjoukoiksi, jommoisia sota oli luonut, ja tämäkin tehtävä jalkaväen yhteiseksi omaisuudeksi. Opetusryhmillä, rynnäkköpataljonilla oli suuri arvo ja ne ovat suuressa määrin vaikuttaneet opetukseen, ne olivat esikuvia, joita jalkaväki innolla jäljitteli. Kuinka tämän tuli tapahtua, oli lausuttava sille opetusohjeessa. Sellaista ei vielä ollut olemassa. Asemain rakentamiseen ja järjestämiseen nähden saatiin Sommen taistelun tähänastisesta kulusta tärkeitä opetuksia. Etumaisten hautojen syväen käytäväin sijaan oli tehtävä matalampia kaivantoja. Betoniset suojakkeet huomattiin yhä arvokkaammiksi, mutta valitettavasti niiden rakentaminen vaati paljon aikaa. Helposti huomattavat kaivantolinjat, jotka jokaisessa lentäjän ottamassa valokuvassa näkyivät hiuksen tarkasti, olivat oivallinen maali vihollisen tykistölle, koko puolustusjärjestelmä oli leveydelleen venytettävä, höllitettävä ja saatava pinnanmuodostukseen mukautumaan. Suuret taajat lankaisteet eivät enää suojaa suoneet, vaikka ne lepoaikoina olivatkin niin viihdyttävät. Vihollisen ammussateessa ne katosivat olemattomiin. Kevyet rautalanka-aidat, joita oli vaikea huomata, soveltuivat paremmin taisteluun. Etulinteen asemat, joista jalkaväellä oli laaja ampuma-ala, vihollinen huomasi helposti. Vihollisen tykistö rummutti ne hajalle ja omat tykistön vaikutuksen havaitsijat usein vain vaivalla saattoivat pitää niitä silmällä. Takarinteen asemat, joiden ampuma-ala oli pieni ja joita oma tykistö saattoi hyvin silmällä pitää, voitiin säilyttää. Suurtaistelussa oli niille annettava etusija. Tykistön havaintomahdollisuuden ratkaiseva arvo ja samalla välttämättömyys asemaa valittaessa ottaa se ensisijassa huomioon, oli käynyt sangen ilmeiseksi. Tähänkin suuntaan oli siis kehitettävä, paljon oli muuttunut, jopa kääntynyt kerrassaan päinvastaiseksi. Kaikkia näitä kysymyksiä oli Gamebrain keskustelussa vain kosketeltu. Yleensä minä sain vain vaikutuksia, jotka kuitenkin osoittivat, kuinka välttämätöntä oli antaa taistelumenetelmille uusia muotoja ja kuinka armeija halusi, että sitä taktiikan ja varustuksen puolesta kehitettäisiin. Idässä olimme pääasiassa taistelleet vanhan taktiikan mukaan, jonka olimme rauhan aikana oppineet ja sen mukaan joukkomme kehittäneet. Täällä oli vasemmistoliittotasamme uusia ilmiöitä, joiden huomioon ottaminen oli velvollisuuteni. Olen aina erikoisen mielelläni pohtinut kaikkia taktillisia ja varustusasioita, ja ne kuuluivatkin tehtäviini, kun olin Berliinissä suuressa yleisesikunnassa. Koetin jo silloin saada aikaan paljon semmoista, mikä nyt oli käynyt polttavaksi. Kuten jo ennakolta saattoi helposti arvata, olivat ne nyt, kun armeija seisoi vihollista vastassa, tulleet sen elinkysymyksiksi, niille ei voinut suoda liian suurta huomiota. Tämä vastuunalaisuus armeijaa kohtaan oli erikoisen painava. Vaikka minun toiselta puolen täytyikin vaatia sotaan väkeä, oli minulla toisaalta inhimillisesti ihanampi velvollisuus säilyttää isänmaamme ihmishenkiä. Tämä sai minun miettimään kannettavia suojapanssareita. Niitä jaettiinkin joukoille. Ne eivät kuitenkaan saavuttaneet suosiota, ne, kun olivat liian raskaat. Gamebrain keskustelu oli ollut hyödyksi. Syvän vaikutuksen teki näiden kokoontuneiden päällikköjen ja esikunnan päällikköjen hiljainen suuruus. Lähes kaksi vuotta he olivat nyt lännessä pitäneet puoliaan suurissa torjuntataisteluissa, sillä välin kuin kenraalisotamarsalkka ja minä olimme idässä saattaneet voittaa rohkeita hyökkäystaisteluita. Yhä vahvemmaksi kävi mielipiteeni, että valtakunnan hallitus oli saatava sodalle antamaan, mitä sodalle kuului. Ihmiset, sotatarpeet ja sielullinen voima olivat armeijalle elinkysymyksiä. Kuta kauemman sotaa kesti, sitä pakottavampana täytyi tämän tulla näkyviin. Kuta enemmän armeija vaati, sitä enemmän tuli kotimaankin antaa, sitä suuremmaksi kävi valtakunnan hallituksen ja etenkin Preussin sotaministeriön tehtävä. Keskustelun jälkeen kutsuttiin meidät aterialle Bayerin kruunun prinssin luo. Hän oli sotamies velvollisuuden tunnosta. Hänen taipumuksensa eivät olleet sotilaalliset. Suurella vakavuudella hän hoiti korkeata sotilaallista tointaan ja sen tehtäviä ja onkin oivallisten yleisesikunnan päällikköjensä tukemana alussa bayerilaisen kenraali Kraft von Delmensingenin ja nyt kenraali von Kuhlin täyttänyt ne suuret vaatimukset, jotka ylipäällikölle on asetettava. Samoin kuin Saksan kannatti Bayerinkin kruununprinssi sodan lopettamista ilman minkäänlaista voittoa, mutta suostuisiko entente siihen, sitä ei hänkään tiennyt. Suhteeni Bayerin kruununprinssiin oli aina hyvä. Württembergin herttua Albrecht neljännen armeijan ylipäällikkö, joka niin ikään oli läsnä, on jyrkempi sotilasluonne kuin molemmat kruununprinssit. Minulla on ollut harvoin ilo häntä tavata, mutta erikoisen mielelläni muistelen herätteistä rikasta keskusteluani hänen kanssaan. Hän oli persoonallisuus. Iltapäivällä lähdimme Kambraista paluumatkalle Belgian kautta kenraalikuvernööri von Bissin matkusti jonkun matkaa kerallamme. Sovimme hänen kanssaan, että miehitysjoukkojamme Belgiassa vähennettäisiin, pian tapahtuva joukkojen venyttäminen useissa kohdin länsirintamaa kehoitti pistämään sinne tänne väliin nostoväkijoukkoja. Samoin pyysimme häntä auttamaan, kun ryhdyttiin toteuttamaan aiottua sotatarpeiden hankintaa. Seuraavana iltapäivänä keskustelin tästä asiasta matkalla herrain Duisbergin ja Krupp von Bohlen und Halbatsin kanssa. Olin pyytänyt heitä tulemaan junalle. Raaka-ainetilanteeseemme nähden he pitivät sotatarpeittemme lisäystä aivan mahdollisena, kunhan vain työmieskysymys saataisiin ratkaistuksi. Yhdeksännen aamulla saavuimme jälleen Plessiin. Olin nyt perehtynyt asemaani ja tunsin työmaani. Valtava oli se toimiala, joka oli äkkiä minulle avautunut ja joka minulta vaati paljon semmoista, mikä tähän saakka oli ollut minulle aivan outoa. Minun täytyi tunkeutua syvälle sodankäynnin koneistoon ja kotimaan elämään, suuriin ja pieniin seikkoihin, ja samalla myös olla selvillä suurien maailmankysymysten probleemeista. Entiset virkahuoneet eräässä ruhtinaalisen linnan siipirakennuksessa olivat käyneet liian ahtaiksi, uudet huoneet sisustettiin ruhtinas Plessin hallintorakennukseen. Muutimme herra Nassen Plessin ruhtinaan omaisuuden hoitajan taloon. Säännöllinen työ alkoi. Ruku Ententen rynnistys syksyllä 1916 -8. Ententen hyökkäystä jatkui syyskuun ja lokakuun ajan ja vielä kauemminkin muuttumattomalla voimalla, kuten olikin odotettavaa. Syyskuu oli erikoisen kriitillinen kuukausi. Meidän ei ollut helppo päästä Siebenburgenissa alkamaan sotatoimia Romaania vastaan. Sommen taistelu, joka alkoi heinäkuun ensimmäisenä suurisuuntaisella murtoyrityksellä, oli pyrkimyksessään pysyen jatkunut heinäkuun keskivaiheille saakka muuttumattomalla voimalla. Elokuun loppuun saakka Entente oli taistelurintaman kaikilla osilla ryhtynyt uusiin laajoihin hyökkäyksiin, mitä suurimpia voimia käyttäen pehmittääkseen meidät ensinnäkin perinpohjin. Romaanian sodanjulistuksen jälkeen alkoivat hyökkäykset jälleen mitä valtavimmalla voimalla ja Entente ryhtyi taas suunnitelmallisesti murtoyritykseen. Ne taistelut, joita nyt taisteltiin, kuuluvat koko sodan valtavimpiin ja voittivat käytettyihin sotatarve ja ihmismäärin nähden kaikki entiset hyökkäykset. Jo syyskuun kolmantena alkoivat rynnäköt Sommen pohjoispuolella ja kestivät seitsemänteen päivään saakka. Vihollinen tunkeutui asemiimme yhä syvemmälle. Syyskuun viidentenä ranskalainen kävi Sommen eteläpuolellakin hyökkäykseen leveällä rintamalla me menetimme useita paikkoja. Pohjoisrannalla alkoivat taistelut uudelleen jo yhdeksäntenä päivänä ja kestivät 17, meidät työnnettiin yhä kauemmas taapäin. Vihollinen anasti Kinsyn ja Bautseivesnesin. 17. päivänä oli etelärannalla suurtaistelun päivä, Berni ja Denikort menetettiin. Sommen eteläpuolella taistelutoiminta hieman lauhtui, mutta vihollisen tykki tuli jyrisi edelleen. Sommen pohjoispuolella taisteluja jatkui, 25. alkoi ankarista otteluista niin rikkaan Sommen taistelun valtavin kamppailu. Tappiomme olivat suuret, vihollinen anasti Rankortin, Morvalin, Geudekortin ja Komblesinkin, josta niin kiihkeästi oteltiin. 26. menetettiin Tiepvalin luona kulmaus. 28. yhä jatkuvat hyökkäykset menivät myttyyn. Johtajilta ja joukoilta vaadittiin suunnattomia. Cambridgeissa luvatut joukkojen vaihdot ja länsirintamaa varten hahmoteltu vaihtosuunnitelma eivät enää likimainkaan riittäneet. Divisioonia ja muita joukkoja oli nopeammassa tahdissa työnnettävä sommen rintamalle ja niiden tuli kestää siellä kauemmin. Yhä lyhyemmäksi kävi se aika, joka jäi virkistymiseen ja harjoituksiin levollisella rintaman osalla. Joukot kuluivat kulumistaan. Kaikki oli äärimmilleen pingoitettu. Tessissä oli hermojänityksemme valtava, yhä uusia apukeinoja oli keksittävä ja toimeen pantava. Tarvittiin kenraalien von Galvitsin, Fritz von Belovin, von Kuhiin, Everstien von Losbergin ja Bronsart von Schellendorfin rautaiset hermot mielenmaltin säilymiseen ja saapuvain apujoukkojen suunnitelmalliseen paikoilleen toimittamiseen, jota paitsi heidän kaikista vastoinkäymisistä huolimatta vielä piti pitää silmämääränään tilanteen parantamistakin. Mutta ennen kaikkea siihen vaadittiin sellaisia joukkoja kuin saksalaiset joukot ovat. Lokakuussa hyökkäykset jatkuivat vähentymättömällä voimalla, etenkin taistelutantereen pohjoisella osalla vihollisen käyttämät keinot kävivät vieläkin voimallisemmiksi, kärsimme tappioita, mutta puolustuksen menestyksellinen varmistuminen kävi kuitenkin tuntuvaksi. Suppiloseudussa Verdunin koillisrintamalla taisteltiin edelleen. Ranskalainen teki hyökkäyksiä, me pysyimme puolustuskannalla. Joukkomme kärsi paljon, mutta siellä kokona iskuva ei siitä huolimatta muuttunut. Italian rintamalla teki Itävalta-Unkari syyskuun 14. ja 17. päivän välillä Italian armeijan 7. lokakuun 9. ja 13. päivän välillä 8. isontsohyökkäyksen tyhjäksi. Uusi hyökkäys oli odotettavissa. Makedonian rintamalla oli entente syyskuun jälkipuoliskolla ryhtynyt Ostrovojärven länsipuolella vastahyökkäykseen Florinan suuntaan ja tunkenut bulgaarialaiset takaisin ja työntänyt heidät aina heidän elokuulisiin lähtöasemiinsa saakka. Minä toivoin, että heillä olisi siellä ennakolta varustetut asemat. Mutta 11. armeijan ylikomento, joka sillä välin oli siellä ottanut ylijohdon käsinsä, antoi minulle kylläkin pian päinvastaiset tiedot. Bulgaarialaiset eivät olleet tehneet mitään. Tilanne oli tietenkin vakava ja Eversti Kantse valitti Sangen liikutettuna, kuinka huonon vaikutuksen monastirin menetys tekisi hänen bulgaarialaisiinsa. Miten paljon huonomman vaikutuksen vielä hänen bulgaarialaisensa tekivät meihin, sitä hän ei tahtonut ajatella. Heitä ei toistaiseksi voitu auttaa mutta minä olin tullut siihen johtopäätökseen, että Bulgarian armeija oli otettava lujempiin käsiin ja ehdotin sen vuoksi erikoisen armeijaryhmän muodostamista, jolla olisi saksalainen ylipäällystö, mutta joka kuuluisi Bulgarian ylimmän armeijan johdon alle. Tämä siihen suostui. Kenraali Otto von Bilou lähti esikunnan päällikkönsä kenraali von Böckmannin kerralla Kuurinmaalta ja ryhtyi Yskybissä johtamaan uutta armeijaryhmää. Bulgarian sotajoukon aseina Makedonian leikudella oli lokakuun alkupuoliskolla vakava. Itärintamalla ylin armeijan johto ensinnäkin koetti toimittaa saksalaisia joukkoja Marosjoen rintamaosalle antamaan siellä jonkinmoista tukea Itävalta Unkarin heikolle puolustukselle. Se oli ensimmäinen, mitä oli tehtävä. Päällikkyyssuhteet sodassa Romaaniaa vastaan oli lisäksi järjestettävä selvälle kannalle ja Karpaattien pohjoispuolellakin uusittava. Kun kenraali von Konrad piti tärkeänä, että Itävalta-Unkarilainen komentoviranomainen johtaisi Siebenburgenissa, muodostettiin Unkarissa uusi armeijaryhmä, jonka johtajaksi arkkiherttua Kaale tuli ja hänen esikunnan päällikökseen kenraali von Siegt. Arkkiherttuan tähänastinen armeijaryhmä, lukuun ottamatta karpaateilla olevia joukkoja, joutui kenraali von Bohemermolin Ermolin johtoon, samalla hän pysyi Itävalta-Unkarin toisen armeijan päällikkönä. Täten muodostettu armeijaryhmä joutui Itärintaman ylipäällikön ylijohdon alaiseksi. Nyt oli vihdoinkin Karpaattien pohjoispuolella saatu aikaan selvä ja olojen vaatimusten mukainen johdonjako, johon jo niin kauan olimme pyrkineet. Tämä oli nyt käynyt välttämättömän tarpeelliseksi. Kenraali Kreivi von Boutmerin armeijan saksalaiset divisioonat, joiden kimppuun venäläinen herkeämättä ankarasti hyökkäsi ja joita oli pahoin kolhittu, kaipasivat vaihtamista semmoisiin itärintaman ylipäällikön vanhalla rintamalla oleviin divisiooniin, joiden oli tarvinnut vähemmin kestää. Vaihtaminen oli Sangen hidasta työtä, se kun voitiin toimittaa vain juna junalta. Voimat olivat kaikkialla niin heikot, ettei jännitetyn sotatilanteen vuoksi ollut mahdollista yhdestä paikasta kerrallaan viedä pois kokonaisia divisioonia. Tätä oli sitä enemmän kartettava, kun Itärintaman ylipäällikön täytyi irroittaa yhä uusia voimia Romaania vastaan. Arkkiherttua Kaarlen uuden armeijaryhmän alle kuuluivat karpaateella olevat joukot, jotka yhdistettiin Itävalta Unkarin seitsemännen armeijakomennon johtoon yhdeksi armeijaksi, ynnä lisäksi molemmat Siebenburgenissa muodostettavat armeijat. Pohjoisen Itävalta-Unkarin ensimmäisen armeijan piti kenraali von Artsin johdolla asettua rintamaan Maros Vasarhedyn kahden puolen taaksepäin Klausenburgiin saakka, eteläisen Saksan yhdeksännen armeijan kenraali von Falkenheinin johdolla Karlsburgin ja Murbasin välille, heikoin osastoin etelää kohti Orsovaan saakka. Kenraali von Falkenhayn sai täällä kaikkein tärkeimmällä kohdalla tilaisuuden isänmaan palveluksessa osoittaa joukkojen johtajana sotilaallista kykyään. Venäläinen ahdisti elokuun lopulla ja syyskuun alussa arkkiherttua Kaarlen silloista armeijaryhmää ankarasti Itä-Galitsiassa ja Karpaateilla, mikä sai kenraali Kreivi von Boltmerin armeijan verkalleen vetäytymään Zlotalipalta Narajoukan taa ja itävalta-unkarilaisten joukkojen peräytymään Karpaateilla yhä kauemmaksi, etenkin Tataarisolan seuduilla ja Bukovinan rajalla. Kun Siebenburgeniin hyökännyttä romaanialaista armeijaa vastaan tähdettyjen sotatoimien ensimmäisenä edellytyksenä oli tämän rintaman lujittuminen, niin ei ollut muuta neuvoa kuin lähettää vielä ainakin kolme divisioonaa, jotka niin ankarasti ahdistetusta lännestä olivat tulossa Siebenburgeniin, Boehm Ermolin ja Arkkiherttua Kaalen armeijaryhmiin Deniestrille ja Karpaateille. Verta vuotavalla sydämellä siihen suostuin. Muistan sen katkeruuden, joka minussa silloin pääsi valloilleen Itävalta-Unkarin armeijaa kohtaan, kun ajattelin asemaamme lännessä ja idässä ja sitä, mitä joukkojemme kaikkialla täytyi aikaan saada. Mutta meidän täytyi toimia, molempain edut olivat yhteiset. Jatkuvan horjunnan jälkeen lujittui sitten rintamamme venäläisiä vastaan syyskuun puolivälistä. Uudet, mitä suurimmilla ihmisvoimilla tehdyt hyökkäykset Lutskin länsipuolella saturtsi, pustomityn linjaa vastaan, Brodyn länsipuolella Graberkan rintamaosaa, sporovin kukkuloita ynnäbersesania ja narajovkalla olevia asemiamme vastaan pysyivät joka kerta tuloksettomina. Eikä venäläisillä Karpaateillakaan taisteluissa, joita käytiin Tataarisolassa ja Harjanteella siitä kaakkoon Kiribabaan saakka, enää saksalaisten joukkojen erinomaisen vastustuksen vuoksi ollut sanottavaa menestystä. Lokakuun puolivälissä ei asema kuitenkaan vielä ollut lopullisesti varma venäläisten hyökkäysvoima, kun ei vielä suinkaan ollut murrettu. Entisellä rohkeudella he edelleen tekivät joukkohyökkäyksiään, missä rohkeutta puuttui, siellä autettiin takapäin konekivääreillä. Halu päästä voitolle Volhyniassa, Itä-Galitsiassa ja Karpaateilla vaikutti yhä tehokkaana käyttövoimana Venäjän armeijan päämajassa. Joukkojen sijoitus Marosjoelle viivästyi aina syyskuun loppupuolelle saakka. Jos romaanialaiset olisivat toimineet nopeaan, olisivat he voineet kerrassaan mullistaa kaikki. Dobrudsaan hyökänneen kenraalisotamarsalkka von Mackensenin suuri menestys käänsi kuitenkin romaanian armeijan huomion toisaalle. Se odotti sitä paitsi venäläisten pääsyä Karpaattien yli ja kulki hitaasti kuin etana eteenpäin. Vasemman siipensä se piti alallaan Orsovasta Hermanstattiin saakka, jossa oli vahvanlainen ryhmä. Päävoimat etenivät Kronstadtista ja Moldaun rajavuoristosta käsin idästä länteen päin läheisessä kosketuksessa venäläisten vasemman siiven kanssa. Venäjän ja Romaanian aikomus näyttää olleen laskeutua Unkarin alangolle suljetussa linjassa Karpaattien ja Tonavan välillä. Sitä varten oli kuitenkin Karpaattien yli tuotava sangen suuria venäläisvoimia. Romaanialaisten olisi sitä varten ollut tarmokkaasti edeten meidän joukkojemme keskitysalueille avattava venäläisille takapäin Karpaattien ylimenopaikat. He tekivätkin aivan päinvastoin. Suusotaan perehtymättömänä romaanialainen ei käyttänytkään mitenkään hyväkseen olojen suotuisuutta, jonka meidän divisionaimme siirtäminen Denjestrille ja Karpaateille yhä uudelleen tarjosi. Se eteni tavattoman hitaasti ja menetti aikaa. Jokainen päivä oli meille voitto. Venäläisetkään eivät menetelleet tarkoituksenmukaisesti, he ryntäilivät mieluummin karpaattien harjanteita vastaan, sen sijaan että olisivat Moldaun kautta hyökänneet meidän avoimeen sivustaamme. Romaanian osanotto sotaretkeen tapahtui ilman suunnitelmaa. Ei oltu sovittu yhteisistä sotatoimista. Kun ensimmäiset lännestä Romaaniaa vastaan lähetetyt saksalaiset joukot oli ohjattu Itä-Galitsiaan ja Karpaateille, oli meidän Siebenburgeniin tuotava Itärintaman ylipäällikön divisioonia. Saimme tyytyä siihen, että rintama heikkeni. Tuskin saatoimme kuitenkaan toivoa, että nämä joukot saapuisivat ennen syyskuun puoliväliä Siebenburgeniin. Unkarin huonot radat viivyttivät osaltaan kuljetusta. Itävalta-Unkarilaisiakin joukkoja saapui hitaasti. Kenraali von Konrad ei uskaltanut heikontaa Isontson rintamaa kovin tuntuvasti. Hän luovutti Tirolista vain muutamia vuoristobrigaadeja. Nämä saattoivat kuitenkin tulla perille vasta hyvin myöhään. Tarjosin sen vuoksi Tesenissä olevalle ylikomennolle Linsinginin armeijaryhmästä eräitä Itävalta-Unkarilaisia divisioonia, joita ei enää voitu käyttää Venäjän armeijaa vastaan. Ne otettiin kiitollisuudella vastaan. Nämä divisioonat täyttivät aukkoja, hyökkäysjoukoiksi niitä tuskin kuitenkaan enää voitiin käyttää. Syyskuun toisella puoliskolla joukkojen sijoitus Siebenburgeniin alkoi vähitellen olla taajempaa, mutta vihollisen voimiin verraten joukkomme olivat vielä sangen heikot. Niitä ei kaiken kaikkiaan ollut kuin muutamia harvoja divisioonia. Itävalta-Unkarin armeijan taisteluteho oli pieni. Yhdeksäs armeija kykeni kuitenkin hyökkäämään, siinä oli sotatoimien painopiste. Kummankin armeijan piti lähteä liikkeelle heti, kun rintamaansijoitus syyskuun lopulla oli päättynyt, Itävalta-Unkarin ensimmäisen armeijan Särburburgin pohjoispuolitse jyrkkään itää kohti, yhdeksännen armeijan siten, että sen pääosa kulki hermastattia kronstadtia kohti. Oli hyökättävä romaanialaisten kimppuun ja työnnettävä heidät takaisin itää kohti. Yhdeksännen armeijan piti kulkea siten, että sen oikea siipi oli aivan Transsylvanion Alppien pohjoisseinässä kiinni, joten se voisi katkaista Siebenburgenissa olevan romaanialaisen armeijan yhteyden valakian kanssa. Itsestään selvää oli, että tällöin oli turvattava armeijan oikea sivusta. Yhdeksännen armeijan kolmen divisioonan sijoittuminen Mulbatsiu tienoille tarjosi viholliselle tilaisuuden kiertoliikkeeseen Vulkan ja Sulduksolista Petrosenyn suunnalta, jos romaanialainen aikoi pyrkiä Hermanstaatin kautta ja edelleen pohjoista kohti Marosjoen yli. Tämä mahdollisuus oli etusijassa otettava lukuun. Oli sen vuoksi tärkeää, että työntäisimme Petrosenyn luona olevat romaanialaiset takaisin vuoriston taa. 19. päivänä tämä onnistui ensinnä paikalle saapuneille saksalaisille joukoille. Kun ne oli kutsuttava pois ja liitettävä Muhbatsista Hermanstattia kohti eteneviin joukkoihin, joutuivat solat Itävalta-Unkarilaisten joukkojen puolustettaviksi. Romaanialaiset saattoivat vallata ne uudelleen 25. päivä, mutta osaksi ne silloin jo olivat menettäneet merkityksensä. Romaanialainen oli ensimmäisen armeijan kohdalla tunkeutunut Marosjoen ylemmässä kaarteessa olevaan Jörgenivuoristoon ja Maros, Vasarhelyn yläpuolella tunkenut takaisin jokeen saakka itävalta-unkarilaiset vartiot. Kauempana etelässä se oli edennyt likimain sekekeli Udvarhelyn seudulle ja idässä Fogarasiin. Hermanstaatin seuduilla oleva ryhmä, pari-kolme divisioonaa, oli jäänyt alalleen. Sherburburkin ja Hermannstaatin välillä oli harvassa linjassa heikkoja itävalta-unkarilaisia joukkoja, joiden vahvistuksena oli kolmesta ratsuväkirytmentistä tähän tarkoitukseen muodostettu Siebenburgenin ratsuväkibrigaadi. Sotatoimien piti alkaa sillä, että kenraali von Falkenhein löysi perinpohjin Hermannstaatin luona olevan ryhmän. Kun Rotenturmin sola oli saatu suljetuksi, piti molempain armeijain sitten edetä itää kohti. Hermanstaatin tappelu onnistui. Kiertoliikettä suorittain Alppijoukko saapui syyskuun 26 päiväksi Rotenturmin solalle vihollisen selän taa, jonka jälkeen yhdeksäs armeija teki pääosallaan hyökkäyksen Hermanstaatin kahden puolen. Voimamme olivat heikot, taistelu kesti 30. päivään saakka. Romaanialainen puolustautui sitkeästi ja kävi etelästä käsin Alppijoukonkin kimppuun. Romaanialaisten pääjoukot lähtivät kuitenkin liian myöhään liikkeelle eivätkä enää voineet estää sitä, että osa armeijasta kärsi Hermanstaatin luona tuhoisan tappion. Alppijoukko, jonka vahvistukseksi nyt saapui Itävalta unkarilaisia vuorijoukkoja, ryhtyi suojelemaan armeijan oikeata sivustaa Rotenturmin solan luona. Kenraali von Falkenhayn itse lähti viipymättä marssimaan itää kohti vuoriston pohjoispuolella. Jotta painostus täällä saataisiin vielä vahvemmaksi, vietiin ensimmäisen armeijan 89. saksalainen divisioona Scherburburgin länsipuolitse 9. armeijan viereen, kenraali von Arts lähti samalla liikkeelle. Vihollisen armeijat joutuivat täten marssiessaan yhteen. Romaanialaisilla oli aluksi keskustassa menestystä. Mutta Fogarasin eteläpuolella yhdeksäs armeija löi heidät ja työnsi heidät loistavalla hyökkäyksellä, jota kesti lokakuun kymmenteen päivään saakka, Keistervaldin ja Kronstantin kautta tämän kaupungin eteläpuolella olevaan vuoristoon Kampulungiin, Sinajaan ja Putsauhun saakka. Yhdeksännen armeijan täten aikaansaama painostus oli niin ankara, että romaanialainen teräytyi kauempana pohjoisessakin ja Itävalta Unkarin ensimmäinen armeija saattoi vähitellen altin ja maroksen lähdeseuduilta nousta Moldaun rajavuoristoon. marsalkka von Mackensenin hyökkäys romaanialaisia vastaan oli sillä välin menestynyt hyvin. Dobrudjan rataa Dobrikin lähetettiin vain heikkoja joukkoja, kun taas generaalisotamarsalkka kävi muine voimineen syyskuun ensipäivinä linnoitetun Tutrakanin kimppuun. Boden heikon saksalaisen osaston osanotto sai ratkaisevasti aikaan sen, että tulos oli hämmästyttävän hyvä. Suunnilleen kaksi romaanialaista divisioonaa antautui syyskuun kuudentena lyhyen vastarinnan jälkeen. Nopealla toiminnalla saatiin Silistriakin yhdeksän päivänä antautumaan. Dobrik oli jo neljä päivänä valloitettu. Tätä kaupunkia kauemmaksi ei ollut mahdollinen tunkeutua, romaanialaiset joukot, kun täällä saivat tuota pikaa avukseen yhden venäläisen ja yhden itävalta-unkarilaisista sotavannieista muodostetun divisionan. Sofiassa tunnettiin jonkinmoista huolta siitä, kuinka bulgaarialaiset joukot taistelivat venäläisiä vastaan, pelko oli aiheeton. Bulgaarialaiset eivät tehneet venäläisten ja romaanialaisten välillä eroa, mutta heidän toimi- ja hyökkäyskykynsä ei ollut suuri. Saksalaiselle ylikomennolle kolmas bulgaarialainen armeija tuotti toisinaan paljon huolta. marsalkka von Mackensen nojasi vasemmalla sivustallaan suorastaan Tonavaan ja keskittikin tänne pääpuserruksen. Vihollisen voimat, jotka kokoontuivat linjalle Kara Omer, 10 kilometriä Dobrikin koillispuolella, Oltina järvi, oli määrä tunkea mustaa merta kohti. Vasemmalla siivellä oleva Boden saksalainen osasto mursi nämä asemat rohkealla rynnäköllä ja jatkoi työntöä kauemmas tonavan vartta alaspäin. Mutta bulgaarialaiset eivät saapuneet paikalle kylin nopeaan, tosin hekin tekivät hyökkäyksen, mutta vastustaja peräytyi syyskuun 15. järjestyksessä. Kolmas bulgaarialainen armeija oli päästänyt käsistään tilaisuuden suureen menestykseen. Vihollinen saattoi uudelleen asettua jo ennen sodan alkua vahvistettuihin Rasovan, Kobadinun, Tutslan asemiin. Yrityksistä, joita tehtiin näidenkin asemain valtaamiseksi, oli pian luovuttava. Paikalla olevain bulgaarialais joukkojen hyökkäysvoima ei riittänyt siihen. Selkäpuolen yhteydet oli järjestettävä ja varustettava, jotta saataisiin paikalle hyökkäykseen tarvittavat ampumatarpeet. Se vaati aikaa. Marsalkka von Mackensen pyysi jo syyskuun toisella puoliskolla saada yhden saksalaisen divisioonan, ilman sitä hän ei voinut suorittaa hyökkäystä. Toistaiseksi täytyi odottaa, kunnes tämä pyyntö voitiin ratkaista. Kun valmistukset hyökkäyksen jatkamiseen olivat täydessä käynnissä, saimme äkkiä lokakuun ensimmäisenä Sofiasta sen yllättävän tiedon, että romaanialainen oli Rahofon luona Rustsukin koillispuolella vahvoin voimin kulkenut Tonavan yli. Tonavaa suojelevat voimamme olivat heikot, muita joukkoja ei ollut paikalla. Kenraalisota työnsi hyökkääjiä vastaan mitä kokoon sai, ja jo lokakuun kolmantena romaanialaisen oli pakko palata takaisin Tonavan pohjoisrannalle. Itävalta-Unkarin Tonavan laivasto oli puuttunut tehokkaasti taisteluun. Mitä romaanian armeijan johto oikeastaan tarkoitti tällä yrityksellä, siitä ei ole selvyyttä saatu. Siebenburgenin ja Dobrudjan tapauksiin se ei voinut vaikuttaa. Lokakuun puolivälissä yleistilanne oli parantunut. Länsirintamalla se pysyi suuressa määrin vakavana, mutta sikäläisten voimain valtavilla ponnistuksilla pahimmasta ahdingosta päästiin. Italian rintamalla oli torjuttu kaksi vihollisen voimallista hyökkäystä. Makedoniassa täytyi vielä pelätä tappioita. Romaanian armeija oli Dobrudsassa ja Siebenburgenissa saanut tuntuvia iskuja. Muu itärintama kesti. Ententen suunnitelma musertaa lopullisesti meidät syksyllä 1916, jolla suunnitelmalla vielä elo ja syyskuussa näytti olevan hyvät toiveet, oli nyt toistaiseksi tehty tyhjäksi. Vielä eivät taistelut kaikilla rintamilla kuitenkaan olleet päättyneet. Vihollisenko voimat kestäisivät kauemmin vai meidän, sitä emme silloin vielä tienneet, kuten nyt tiedämme, luodessamme silmäyksen taapäin. Romaania ei ollut vielä lyöty nyt olin täysin selvillä siitä, että me voisi mitenkään elää ja käydä sotaa ilman romaanian viljaa ja öljyä, vaikka olisimmekin Galitsiassa venäläisten käsistä pelastaneet Rohobytsin öljykentät. Sen jälkeen, kun sotamarsalkka ja minä olimme tulleet ylimpään armeijan johtoon, olimme astuneet valtavan askeleen eteenpäin ja toinen askel oli vielä astuttava, rintamat oli saatava kestämään ja romaania oli voitettava, jotta voisimme edelleenkin elää. Vuosi 1917 alkoi ennen kuin tämä päämäärä saavutettiin. Mutta silloin emme enää ajatelleet ententen 1916 vuoden suuren rynnistyksen torjuttuja vaaroja, vaan tunsimme uusia huolia katsellessamme ylenmäärin vakavaan tulevaisuuteen. Ruku ententen rynnistys syksyllä 1916. -9. Toinen yritys, josta meidän täytyi lokakuun keskivaiheella päättää, oli erinomaisen vakava. Oli vaikea antaa Romaanialle isku rajavuorien poikki tai tonavan yli, vielä vaikeampi oli saada kokoon uusia joukkoja sotatoimien jatkamista varten. Olimme tietysti kaiken aikaa keskenämme harkinneet, miten sotatoimia Romaaniaa vastaan oli jatkettava. Edullisin liike oli molempain armeijaryhmäin samanaikainen eteneminen, sisäsiipi kalatsia kohti. Mackensenin armeija etenisi Tonavan suistamoa kohti, Galatsin alapuolella, ja arkkiherttua kaalen armeijaryhmä Serethiä kohti, Galatsin yläpuolella. Sisempiä sivustoja suojattaisiin. Tuloksena olisi ollut Romaanian armeijain pääosan tuhoaminen Valakiassa ja alueen valtaus, joka oli erinomaisen rikas juuri niistä sotatarpeista, joita meiltä puuttui. Tämä kaunis suunnitelma oli iskenyt asianomaisten johtajain ja minunkin päähäni. Kenraalisotamarsalkka von Mackensen sai ajoissa pyytämänsä divisioonan 217 ja saattoi ryhtyä hyökkäykseen vihollisen asemia vastaan Tutslan, Kobadinun, Rasovan linjalla ja tunkeutua edelleen Tonavan suistamuun saakka. Se Ankarin hyökkäyksin toimiva vastarinta, jota arkkiherttua Kaaren armeijaryhmä sai kokea rajavuoristossa Orsovasta Pukovinaan saakka, osoitti kuitenkin Sangen pian, että 9. ja itävalta unkarin ensimmäinen armeija olivat takertuneet kiinni. Siellä ei hyökkäyksen jatkaminen ollut mahdollista. Toisia teitä oli keksittävä yleistä sotasuunnitelmaa varten marsalkka von Mackensenin tuli sen saksalaisen divisionan avulla, joka paraillaan oli matkalla, vaikka sen matka edistyikin hyvin hitaasti, lyödä vihollinen Dobrudsassa, seurata sitä vain osalla sotavoimastaan ja viedä loput Pukarestin eteläpuolella Tonavan yli. Arkkiherttua Kaaren armeijaryhmästä piti yhdeksännen armeijan kulkea Transsylvan iön alppien poikki etelää kohti Valakiaan. Kummankin armeijan oli sitten koetettava voittaa vihollinen ja pyrittävä yhtymään. Ei ollut vielä selvää, kulkisiko generaalisotamarsalkka von Mackensen tonavan yli Tutrakanin, Rustsukin vai Svistovin kohdalla, ja hyökkäisikö kenraali von Falkenhein, käyttäen tukikohtanaan Orsovaa, Suldukin vai Rotenturmin solan kautta Valakiaan. Ne voimat, jotka olivat Romaaniaa vastaan tähän saakka taistelleet, eivät missään tapauksessa enää riittäneet. Romaanian armeija oli vahva. Venäjältä odotettiin apua. Oli itsestään selvää, että molemmat armeijaryhmät hankkivat niin paljon voimia kuin suinkin kokoon saivat Valakian marsiakseen. Mielelläni olisin lähettänyt kenraalisotamarsalka von Mackensenille ne lisävoimat, mitä ehkä irti saataisiin asettaakseni hänen rintamalleen koko sotasuunnitelman painopisteen. Tonavan yli oli helpompi kulkea kuin vuoriston, jossa sitä paitsi jo oli satanut lunta. Vihollisen koko huomio oli niin ikään sinne kääntynyt. Bulgarian rautatieolot tekivät kuitenkin sotamarsalkka von Mackensenin armeijan vahvistamisen mahdottomaksi. Täytyi sen vuoksi tehdä päätös, että ensin raivattaisiin pääsö vuoriston poikki, vasta, kun tämä olisi tapahtunut ja Valakiassa päästy etenemään, tuli generaalisotamarsalkan kulkea tonavan poikki, muutoin hänen asemansa voimain vähyyden vuoksi olisi käynyt vaaralliseksi. Periaatteessa kaikki oli selvillä. Päävaikeus oli ratkaista, oliko joukkoja tätä sotatointa varten yleensä ensinkään käytettävissä. Taistelin sisäistä taistelua. Voimain kulutus molemmilla suurilla rintamilla idässä ja lännessä oli ollut sangen suuri, eivätkä taistelut olleet vielä päättyneet. Ummistin silmäni kaikille vaaroille muilla rintamilla. Itärintaman ylipäällikön piti vielä luovuttaa pari kolme jalkaväkidivisioonaa ja kaksi ratsuväkidivisioonaa. Belgian kenraalikuvernöörin piiristäkin tuotiin seitsemäs ratsuväkidivisioona. Näillä lisävoimilla voitiin ainakin tehdä yritys ja siihen päätettiin ryhtyä marraskuun puolivälissä, epätietoista oli, onnistuisiko se voimiemme vähyyden vuoksi. Kun uutta joukkojen sijoitusta Romaniaa vastaan suoritettiin lokakuun lopussa ja marraskuun alussa ja siihen liittyvät tapaukset kulkivat kulkuaan, jatkuivat taistelut edelleen muilla rintamilla. Sommen taistelua taisteltiin vielä koko lokakuu suurella katkeruudella. Joen pohjoisella rannalla olivat lokakuun 13, 18 ja 23 päivä mitä vakavimpia suurtaistelupäiviä, joukot olivat tavattoman ahtaalla, mutta yleensä ne säilyttivät asemansa, puolustuksemme oli sentään käynyt jäykemmäksi. Valtava rynnäkkö, joka marraskuun viidentenä tehtiin Bautseivesnesin ja Le Sarsin välillä, torjuttiin niin ikään. Mutta seuraavissa katkerissa taisteluissa ranskalaisella jälleen oli menestystä. Marraskuun kolmantena toista englantilainenkin Ankren kahden puolen tunkeutui asemiimme, se oli erikoisen raskas isku, sillä emme olleen enää pitäneet tätä mahdollisena, varsinkaan täällä, missä joukkomme vielä olivat hyvissä asemissa. Marraskuun 14. oli englantilaisella jälleen siellä menestystä. 18. oli uusi suurtaistelun päivä, jolloin meillä kuitenkin, huolimatta vihollisen suuresta voimankäytöstä, ylipäänsä oli menestystä. Sommen etelärannallakin oli taisteltu. Lokakuun kymmenennen jälkeen kävivät hyökkäykset roomalaistien eteläpuolella jälleen ankarammiksi, myöhemmin taisteltiin sen pohjoispuolellakin katkerasti. Saavutimme täällä lokakuun 20. menestystä hyökkäyksessä maisonetten maatilaa vastaan. Se herätti yleistä iloa, vaikka se itsessään olikin vähäpätöinen, olihan kerran lännessäkin tehty onnellisesti päättynyt hyökkäys. Koettakaamme asettua joukkojen mielialaan, joukkojen, jotka vihdoinkin pääsevät hyökkäämään, oltuaan vihollisen ainaisen rumputulen suomittavina ja joille nyt onnistuu saada hyökkäyksellä voitto rintamalla, missä siihen saakka oli täytynyt vain puolustautua ja nähdä Saksan aseitten kärsivän paljon vastoinkäymisiä. Samalla kuin Sommen taistelutantereen ranskalaisella osalla taistelutoiminta laimeni, kävi Verdunin edustalla asema jälleen kireämmäksi. Lokakuun 24. ranskalainen jälleen teki hyökkäyksen, menetimme Doomontin linnakkeen ja marraskuun ensimmäisenä meidän täytyi lähteä Vauksinkin linnakkeesta. Tämä tappio koski kipeästi, mutta vielä raskaampaa oli muutamain divisionain pirstoutuminen, joka tuli meille yllätyksenä. Länsirintaman jännitys oli meille sitä kovempaa tähän aikaan, kun toinen joukkojen sijoitus Romaaniaa vastaan vielä oli keskeneräinen. Ydin armeijan johto kesti epävarmuuden keskellä vielä tämän uudenkin koettelemuksen toteuttaakseen oikeaksi harkitsemansa aikomuksen, lyödäkseen Romaanian armeijan ja miehittääkseen valakian. Ahdistetuin mielin odotimme marraskuun puolivälistä alkaen sekä Sommella että Verdunin luona vihollisen ankarain hyökkäysten jatkumista, mihin marssimme Romaaniaan saattoi antaa aihetta. Mutta taistelutoiminta, joka oli Sommen etelärannalla alkanut lauhtua marraskuun alussa ja pohjoisrannalla kuukauden loppupuolella, ei enää kuhtynyt. Ententella ei sillä hetkellä enää ollut voimia eikä arvatenkaan ammuksiakaan hyökkäyksiensä jatkamiseen. Mutta joulukuun 14., 15. ja 16. taisteltiin Verdunin edustalla uudelleen sangen ankarasti. Ranska ryhtyi hyökkäykseen supistaakseen yhä ennen vuoden loppua niitä saavutuksia, joihin saksalaiset vuonna 1916 olivat tämän linnoituksen edustalla päässeet. Tuo aie menestyi, saamamme isku oli erikoisen raskas. Paitsi paljon voimia menetimme tärkeitä asemiakin. Vuoden rasitukset olivat olleet liian suuret. Puolustuksessa yhtä mittaa alallaan olleiden joukkojen joustavuus oli herpaantunut vihollisen valtavan tykkitulen ja omaen tappioiden johdosta. Olimme länsirintamalla täydelleen uupuneet. Italian rintamalla alkoivat taistelut uudelleen marraskuun alussa. Seitsemän päivänä Italian yhdeksäs. Isonzo lyökkäys oli pääasiassa torjuttu. Taistelutoiminta taukosi täällä toistaiseksi. Italiallakaan ei ollut voimia liittolaisensa romaanian keventämiseksi. Itävalta-Unkarin sikäläiset joukot olivat niin ikään niin uupuneet, ettei niistä voitu luovuttaa uusia voimia Romaniaa vastaan. Makedonian rintamalla ei tilanteen ollut suotu kehittyä onnellisesti. Selkäpuolen yhteydet Makedonian lakeudelle päin ja Sernan molemmin puolin olevaan vuoristoon olivat vielä aivan keskeneräiset. Hyvin paljon laiminlyötyä oli tehtävä. Saksalaisella armeijan ylikomennolla oli hyvin vähän toiveita Bulgaarian armeijan lujittamisesta sen entisiin alkuasemiin. Hyvissä ajoin se ryhtyi johtamaan selkäpuolen asemain rakentamista monastirin pohjoispuolelle suoraan tasangon poikki ja Sernan kahden puolen olevan ylenrotkoisen vuorimaan yli. Jo lokakuun keskivaiheilla onnistui Ententen kulkea tämän joen yli Brodin kohdalla ja saada käsiinsä tärkeitä kukkula-asemia. Tämä sai 11 armeijan ylikomennon siirtämään rintaman takaisinpäin lähemmäksi monastiria. Kun Entente sitten marraskuun keskivaiheilla jatkoi hyökkäyksiään, väistyivät bulgaarialaiset joukot taas ja niiden täytyi taistellen peräytyä monastirin pohjoispuolella oleviin asemiin. Serbialaiset valtasivat kaupungin marraskuun 18. Bulgarian armeijan lujuus oli saanut olennaisen kolahduksen. Meidän täytyi lähettääkin sinne saakka kolme tai neljä jääkäripataljoonaa, jotka olivat matkalla vain Orsovaan ja sijoittaa ne Makedonian vuoristoon. Ei voinut enää olla puhettakaan siitä, että Bulgarian armeijasta riittäisi lisää väkeä romaania vastaan. Tunkeutumisemme Valakiaan antoi Ententele marraskuun lopulla ja joulukuun alussa mitä lähimmän aiheen ryhtyä ankariin hyökkäyksiin uusia asemia vastaan, jotka kuitenkin katkerista taisteluista huolimatta säilytettiin. Joulukuun jälkipuoliskollakin suoriuduttiin voitokkaasti taisteluista, mutta viimeisetkin voimat oli pantava liikkeelle. Selkäpuolella yhteydet paranivat, joukoille voitiin toimittaa tarpeita, Makedonian rintama alkoi jälleen lujittua, ikävä kyllä oli sinne ollut pakko sijoittaa saksalaisia pataljoonia, tosin vain muutamia, joita tietenkin kipeästi kaivattiin Romaaniassa. Entente oli sillä välin lokakuussa miehittänyt Piraeuksen ja Ateenan ja näin sillä oli hallussaan nyt sekä Kreikka että Kreikan rautatiet. Se edisti Venitseloksen joukkojen muodostamista suuressa mittakaavassa. Minne entente vain lähti, sieltä se myös hankki voimia sodankäyntiin. Tämä pyrkimys ratkaisi sen kannan Kreikkaankin nähden. Kuninkaalle uskolliset joukot oli marraskuussa tuotu pois Tessaliasta. Florinan ja Valonan välille syntyi vähitellen katkeamaton linja. Itärintamalla tekivät venäläiset vielä lokakuun keskivaiheilla valtavan turhan hyökkäyksen Lutskin länsipuolella pustomityn Saturtsin rintamaa vastaan, sitten laimenivat täälläkin hyökkäykset. Narajovkala niitä jatkui vielä marraskuussakin. Venäläinen oli vihdoinkin uupunut. Meillä oli vielä voimia tehdä muutamia hätäpikaa valmisteltuja paikallisia hyökkäyksiä, joista huomattavimman teki vuorsin armeijaryhmä marraskuun yhdeksäntenä aivan lännen malliin ja joka onnistui. Nyt olivat meidänkin voimamme lopussa. Karpaateella venäläinen jatkoi romaanian taistelujen yhteydessä hyökkäyksiään lokakuusta joulukuuhun saakka. Samalla alkoi venäläisen rintaman piteneminen etelää kohti käydä tuntuvaksi venäläiset ja romaanialaiset tekivät hyökkäyksiä Itä-Siebenburgenin ja Romaanian rajalla. Tunkeutumisemme Valakiaan sai taistelutoiminnan kiihtymään ja venäläiset siellä tekemään voimakkaita joukkohyökkäyksiä, jotka jälleen synnyttivät paikallista ahdinkoa ja rasittivat ankarasti hermoja. Varsinkin joutui Itävalta-Unkarin ensimmäinen armeija ahtaalle Itä-Siebenburgenin rajavuoristossa, kunnes bayerilaiset joukot saivat sielläkin aseman luittumaan. Luku Ententen rynnistys syksyllä 1916.10. Par aikaa kun lokakuun lopulla ja marraskuun alussa taistelutoiminta kaikilla rintamilla oli ylimmillään, eikä sen päättymisestä vielä ollut tietoa, suoritettiin toinen joukkojen sijoitus Romaania vastaan loppuun. Se ei ollut helppo. Niinä pitkinä päivinä, jotka se vaati, oli runsaasti aikaa vielä jäljestäpäinkin harkita, oliko päätös oikea menestys todisti sen oikeaksi, ellei Romaanian sotaretki olisi menestynyt, mitenkä hän sitä olisikaan arvosteltu. Sanomat omia kuljetusvaikeuksia voitettuaan oli generaalisotamarsalkka von Mäkkensen lokakuun keskivaiheilla saanut valmistuksensa Dobrutsassa loppuun suoritetuksi. Ylikomennon yleisesikunnan päällikkö oli kenraali Tappen, joka syyskuun alkuun saakka oli ollut ylimmän armeijan johdon sotaliikeosaston päällikkönä ja nyt ryhtyi innolla ja huolella uutta tointaan hoitamaan. Lokakuun kymmenentenä alkoi hyökkäys. Tällöin oli perillä 217 jalkaväkidivisioonakin, jota käytettiin ratkaisevalla paikalla rynnäkköön topraisaria vastaan. Jälleen sai saksalainen veri vuotaa, kun liittolaiset eivät kyenneet täyttämään tämän sodan vaatimuksia. Vihollisen voimat olivat melkoisesti kasvaneet ja se oli lokakuun alussa koettanut lyödä Dobrudsassa olevat saksalais-pulgaarialais-turkkilaiset joukot, mutta se ei ollut tehnyt hyökkäyksiään kyllin voimallisesti ja yhtenäisesti, näin se laiminlöi suotuisan hetken, jota se olisi voinut käyttää. Kenraalisotamarsalkka von Mackensenin hyökkäys oli Ankarain kolmipäiväisten taistelujen jälkeen johtanut loistavaan menestykseen, murto oli onnistunut. Vihollisen armeija työnnettiin epäjärjestyksessä taaksepäin pohjoista kohti Konstantsan, Tsernavodan radan taa. Sitä ajettiin uupumatta takaa jo 23 päivänä valtasivat joukkomme Konstantsan ja sen runsaat öljyvarastot, pian sen jälkeen antautui Tsernavodakin vasta 20 kilometriä radan pohjoispuolella luovuttiin takaa-ajosta. Tietysti otettiin harkittavaksi, eikö armeijan pitänyt menestystään edelleen hyväkseen käyttäen jatkaa marssiaan pohjoista kohti Tonavalle saakka. Minä vastustin tätä, koska arkkiherttua Kaarlen hyökkäyksen takertuminen Siebenburgenin reunavuoristoon oli käynyt kieltämättömäksi tosiasiaksi. Vaikka kolmas bulgaarialainen armeija, jonka selkäpuolen yhteys oli riittämätön, olisikin tunkeutunut Tonavalle saakka, olisi se joutunut olemaan siellä yksikseen. Sitä ei olisi sieltä voitu saada yhteistoimintaan yhdeksännen armeijan kanssa tämän hyökätessä Valakiaan. Mutta yhteistoiminta oli perusehto koko sotaretken onnistumiselle. Niin vaikeata kuin ylimmän armeijan johdon olikin, täytyi sen kuitenkin lähettää käsky, että kenraalisotamarsalkka von Mackensenin tuli keskeyttää etenemisensä, valmistaa menoa Tonavan yli Bukarestin eteläpuolella ja marraskuun jälkipuoliskolla suorittaa ylimeno niin suurin voimin kuin mahdollista. Kenraalisotamarsalkka uskalsi jättää Pobiois Dobrudsan ylenmäärin heikkojen joukkojen varaan. Ne kaivautuivat siellä maahan luonnollisestikin niiden asema oli erinomaisen vaarallinen. Päävoimat lähtivät matkalle rustsukia kohti jalan ja käyttäen vähitellen uudelleen liikekuntoon saatettua Dobrudsan rataa, jonka kuljetuskyky kuitenkin oli vähäinen. Kenraalisota Marsalkka von Mackensen valitsi Vistovin sinniseän ylimenopaikaksi. Tessissä olimme sangen tyytyväisiä siihen, että oli valittu näin kaukana lännessä oleva paikka. Sonavan armeija joutui näin niitä yhdeksännen armeijan osia lähelle, jotka marssivat länsi Valakiaan. Hyökkäysportteina Valakiaan lännestä ja pohjoisesta tulivat kysymykseen Orsovan seutu, Vulkan ja Surduksolat tai Rotenturmin sola. Rotenturmin solassa ja heti sen eteläpuolella oli kenraali Kraft von Delmensingen alppijoukkoineen, joiden vahvistuksena olivat Itävalta-Unkarin vuoristobrigaadit, kohdannut Sangen sitkeää vastarintaa, kun hän Hermanstaatin tappelun jälkeen oli saanut tehtäväkseen Kronstadtin pyrkivän yhdeksännen armeijan sivustan turvaamisen. Kohdistaakseen vihollisen voimat itseensä ja keventääkseen armeijaa vastaan suuntautuvaa painostusta hän oli puolustautunut hyökkäyksin. Erinomaisen katkerissa taisteluissa, joissa romaanialainen ryhtyi usein vastahyökkäyksiinkin, Alppijoukot lokakuun loppuun mennessä Solan ylimmän kohdan eteläpuolella pääsivät hyvin vähän etenemään. Niiden täytyi täällä käydä keskellä talvea vuoristosotaa kaikissa sen luonteenomaisissa muodoissa ja sen kaikkia suunnattomia vaikeuksia kärsien. Joukot Itävalta-Unkarin vuoristobrigaaditkin taistelivat oivallisesti, mutta sotatoimet vaativat täällä suunnattoman paljon aikaa yhdeksännen armeijan päävoimain yritys päästä vuoriston poikkisen korkeimmalla ja leveimmällä kohdalla, vahvan ja nyt varuillaan olevan vihollisen sitä vastustaessa, olisi joutunut takerruksiin samalla tavoin kuin samanlainen hyökkäys lokakuussa Kronstadtin eteläpuolella. Vastahakoisesti siirsimme hyökkäyksen kauemmaksi länteen, sen strateginen vaikutus heikkeni siten. Mutta sitä ei nyt käynyt katsominen. Tällä kertaa oli pääasia yleensä vain päästä vuorten yli. Yhdeksäs armeija oli vielä lokakuun lopulla koettanut vulkan ja surduksolain eteläpuolella päästä etenemään. Yritys oli mennyt myttyyn äkillisen epäedullisen säänmuutoksen ja vihollisen valppauden vuoksi. Joukot oli tuotava taapäin aina solan huippukohdalle saakka. Olimme kuitenkin jonkun verran perehtyneet seutuihin ja saaneet sen vaikutuksen, että kulkuvuoriston yli tällä erittäin kapealla kohdalla oli kylläkin mahdollinen. Otin lukuun senkin, ettei romaanialainen tällä kohdalla odottaisi hyökkäyksen uudistamista se, kun oli meille maksanut paljon. Ylin armeijan johto päätti siis valita tämän kohdan vuoristosta ylimenoportiksi. Se näytti suotuisammalta kuin Orsovan seutu, jossa solan huippukohdat olisi täytynyt vielä taistellen valloittaakin. Kalliisti ostettua kokemusta hyväksi käyttäen valmisteltiin ylimenoa perusteellisesti ja yksityisseikkoja myöten ja joukkojen vuoristovarustuksia täydennettiin. Erikoista huomiota kiinnitettiin vuoristoteiden korjaukseen ja kuormaston käytännölliseen järjestelyyn, jotta etenemistä vihollista vastaan voitaisiin paikalla jatkaa. Raitiovoimavaunujakin hankittiin, niitä päätettiin käyttää Romaanian radoilla. Huolimatta kaikista varusteluista tulisi selkäpuolen yhteys Valakiassa olemaan sangen vaikea, niin kauan kuin siihen saatettiin käyttää vain surduksolaa. Marraskuun kymmenentenä kenraali Kuhne oli saanut valmistuksensa suoritetuiksi. Sotaliikkeiden alkaminen oli määrätty marraskuun 11. Ryhmän piti tällöin lähteä matkaan neljän jalkaväki ja kahden ratsuväkidivisionan vahvuisena, kenraali Kreivi von Schmettov komentajanaan, ja kaikella voimalla tunkeutua Krajovan kautta Altjokea kohti. Samalla sen tuli tehdä sivuhyökkäys Orsovan suuntaan ja itää kohti Rotenturmin solan puolustajien selkään. Orsovaa vastaan piti samaan aikaan heikon brigaadin, johon kuului saksalaisia pyöräilijäjoukkojakin, hyökätä Itävalta-Unkarilaisen Eversti Sivon johdolla. Kenraali von Kraftin, joka sai lisäjoukkoja, ja Kronstadtin eteläpuolella olevien joukkojen tuli jatkaa hyökkäyksiään. Kenraali Kuhnella oli marraskuun 11. päivänä täydellinen menestys, lokakuun lopulla tehty yritys maksoi täten jäljestäpäin takaisin, mitä oli vienyt. Kenraali Kuune pääsi vuoriston poikki, löi häntä vastaan työntyneet romaanialaiset divisioonat Tarkujun tappelussa marraskuun 17. ja valtasi jo 20. ensimmäisenä Krajovan. 23. päivä oli kenraali Kreivi von Schmettov saapunut Altjoelle Karakalin itäpuolelle. Hän oli siellä saanut Altin sillan käsiinsä kauempana pohjoisessa, Slatinan kohdalla, oli altille saapunut jalkaväkeäkin. Täkäläiset sillat, samoin kuin joen vartta ylöspäinkin, oli perinpohjin hävitetty. Samana päivänä oli kenraalisotamarsalkka von Mäkkensen Tsinnisean kohdalla sankassa sumussa kulkenut Tonavan pohjoisrannalle. Täälläkin olivat valmistukset jälleen olleet oivalliset. Tämä päivä oli valittu, jotta armeijat kaikkia sotatoimimahdollisuuksia hyväkseen käyttäen pääsisivät läheiseen yhteistoimintaan. Näennäisesti se oli onnistunut, mutta vielä oli esiintyvä vaikeuksiakin. Kenraali Kraft oli sillä välin tullut taistellen yhä pitemmälle vuoriston läpi, mutta ei vielä saavuttanut Ramniku Valsean luona ja Kurtea de Argesin pohjoispuolella olevaa vuoriston suuta. Kenraali Kuhnen selkäpuolella oli romaanialainen lähtenyt urhoollisesti taistellen Orsovasta käsin peräytymään tonavan vartta alaspäin ja jatkanut peräytymistään, pysyen aivan lähellä jokea. Joka puolelta saarettuna nämä joukot laskivat altin suulla vasta joulukuun alussa aseensa. Niiden toivo, että romaanialaisten joukkojen hyökkäys Bukarestista tonavan armeijaa vastaan pelastaisi ne tästä, ei käynyt toteen. Etenemistä ja sotatoimia Altin itäpuolella käskettiin arvelematta jatkaa. Molempain armeijain tuli yhtyä siten, että sisäsiivet olivat Pukarestin suunnassa. Pidin erikoisen tärkeänä, että kuhden ryhmä kulki nopeaan Altin yli tonavan armeijan vasemman siiven suojaksi. Yhdeksännen armeijan piti muutoin saada aikaan lakeudelta puristus pohjoista kohti, vuoristoon päin, ja avata siten idempänä olevat vuoritiet ja vetää niitä pitkin etelää kohti yhä lisäjoukkoja. Heti kun armeijat pääsivät yhtymään ja käskyjen välitys oli taattu, piti kenraalimarsalkka von Mackensenin ottaa vastaan yhdeksännenkin armeijan ylikomento Tonavan armeija annettiin kenraali Kosin johdettavaksi, yhdeksännen piti erota arkkiherttua Kaalen armeijaryhmästä. Saksan ylimmän armeijan johdon täytyi edelleenkin johtaa välittömästi käskyillä sotaliikettä, kunnes tämä oli tapahtunut. Tonavan armeija alkoi etenemisensä marraskuun 25. 26. se kulki vedeän poikki ja sai jo 30. Ankaran taistelun jälkeen viedyksi vasemman siipensä Neilov-alanteen poikki Bukarestin lounaispuolella, kun oikea siipi marssi sen kanssa yhtä tasan Tonavan vartta alaspäin. Alppijoukot olivat 27. päivänä taistellen raivanneet itselleen Rotenturmin solan kautta tien lakeudelle, 29. päivänä ne olivat saapuneet Pitestiin ja seuraavana päivänä edenneet kaakkoa kohti päävoimat Argesin pohjoispuolella. Tämän kautta oli Kronstatin ryhmän oikean siiven, joka Kampulungin pohjoispuolella oli joutunut koviin taisteluihin, mahdollista päästä vuoristosta lakeudelle. Kauempana takanapäin seisoi kenraali Kuhne. Hänen jalkaväkidivisioonansa olivat takertuneet liiaksi Latinan ylimenopaikkaan sen sijaan, että olisivat paikalla kulkeneet Altin yli kauempana etelässä Karakalin luona, kuten Ratsuväkijoukkokin, ja siten kierroksesta huolimatta säästäneet aikaa. Näin ne vasta 27. päivän kuluessa pääsivät altin yli ja olivat 30. päivänä vielä noin 80 kilometrin päässä Tonavan armeijan vasemmasta ja Kraftin ryhmän oikeasta siivestä. Romaanian armeijan johdon aikomus oli ollut pidättää kenraalien von Kraftin ja Kuhnen joukkoja ja käydä Tonavan armeijan kimppuun. Alussa se näyttää aikoneen näitä molempia ryhmiä vastaan puolustaa Kurtea de Argesin ja Ramniku Valsean luona olevia solateita ja altia, kun tämä kävi mahdottomaksi, se koetti saada kauempana takana taistelevan ensimmäisen armeijansa kerran toisensa jälkeen seisautetuksi, voidakseen vielä 12 hetkellä käyttää suotuisia oloja Tonavan armeijaa vastaan. Joulukuun ensimmäinen päivä käytiin aivan Bukarestin lounaispuolella sangen ankarasti Tonavan armeijan vasemman siiven kimppuun ja se työnnettiin taapäin. Saksalaiset joukot, jotka jo olivat kulkeneet Neilovin poikki, tulivat eristetyiksi. Asema oli epäilemättä sangen kriitiinen. Vain toisella linjalla marssiva turkkilainen divisioona sai vihollisen kiertoliikkeen seisautetuksi. Romaanialaista hyökkäysliikettä ei jatkettu kylin voimakkaasti, yhdeksännen armeijan oikea siipi pantiin sitä vastaan mitä nopeimpaan liikkeeseen. Joulukuun toisena saapui yhdeksännen armeijan ratsuväkeä Tonavan armeijan tappotantereelle, kolmantena päivänä jalkaväkeä ulottuville ja ahdinko oli täten voitettu. Neljäntenä päivänä alkoi vastahyökkäys, jota romaanialainen taitavasti väisti. Sillä välin oli kenraali kuhnen joukkojen vasen siipi päässyt yhteyteen Kraftin ryhmän kanssa ja tunkenut ensimmäisen romaanialaisen armeijan Argesin yli itää kohti. Tonavan armeija ja yhdeksäs armeija taistelivat tästä lähtien yhtä tasan. Sotatointen menestys oli taattu. Ei ollut ollut helppoa saada molempia armeijoja läheiseen taktilliseen yhteistoimintaan. Joulukuun ensimmäisenä tämä vielä viime hetkellä oli vähällä epäonnistua. Sodassapa tulevatkin Sangen monet vastukset kysymykseen. Kun tästä jännityksestä oli päästy, oli edessämme uusi. Puolustettaisiinko Bukarestia linnoituksena vai eikö? Edellinen vaihtoehto olisi ollut meille kovin hankala, se olisi pidentänyt romaanian sotaretkeä. Vuoden aika oli jo käynyt Sangen myöhäiseksi meidän tuli varustautua seuraavan vuoden varalle. Kaikenlaisia hyökkäysneuvoja oli tuotu varalle ja tehty, mikä suinkin mahdollista, jotta valloitusta voitaisiin jouduttaa. Kivi putosi kuitenkin rinnaltani, kun jo kuudes päivänä tuli tieto, että ratsuväkidivisionamme olivat yöllä joulukuun kuudetta vastaan tavanneet linnoituksen pohjoiset varustukset autioina ja räjähytettyinä. Kuudentena saimme haltuumme Bukarestin, Ploestin ja Kampinan. Koko öljyalueella olivat romaanialaiset Englannin käskystä ja johdolla panneet toimeen mitä perusteellisimman hävityksen. Venäläiset eivät olleet vielä toden takaa ottaneet osaa tähän astisiin taisteluihin. Bukarestin kaakkoispuolella joulukuun viidentenä tehty venäläisten hyökkäys oli vähäpätöinen. On mahdoton arvata, miksi venäläiset antoivat romaanialaisten taistella yksinään, he olisivat aivan hyvin voineet jo olla valakiassa vain sen vuoksi voitto kävi meille siellä mahdolliseksi. Tämän jälkeen alkoivat venäläiset vahvistaa voimiaan, he näyttävät nyt ruvenneen pelkäämään oman sivustansa puolesta. Dobrudsastakin he vähensivät joukkojaan ollakseen valakiassa vahvemmat. Sotatoimia jatkettaessa oli silmämääränä tuottaa romaanialaisille vielä enemmän tuntuvaa vahinkoa, lyödä nyt varmuudella odotettavat venäläiset heidän kokoontuessaan ja sotaretken lopuksi päästä Tonavan suistamon Serethin trotuksen linjalle. Tämä oli lyhi saavutettava rintama. Sotataloudenkin tilanne kehoitti pyrkimään siihen. Mackensenin armeijaryhmän piti sijoittaa päävoimansa Butsaun Foxanin suuntaan, murtaa vuoristosta käsin kiertäen vastarinta, jota leikudella ehkä kohdattaisiin, ja muutoin edetä tonavan kumpaakin rantaa alaspäin. Kenraali von Konrad oli suostunut siihen, että arkkiherttua Kaarlen armeijaryhmä myöhemmin yhtyisi oikealla siivellään hyökkäykseen trotusta vastaan. Bukarestin Ploestin linjan itäpuolella taistelut saivat toisen luonteen kuin tähän astiset. Joukkomme olivat uupuneet eivätkä enää tavanneet vihollista muuta kuin rintaman edessä, kiertämismahdollisuus oli pieni, vihollinen, kun lujittautui varsinkin vuoristoon. Venäläinen ilmestyi pian suurilukuisena ja taisteli paremmin kuin romaanialainen. Ampumatarpeiden tuonti, niitä tarvittiin nyt entistä enemmän, kävi epäedullisen yhteyden vuoksi hitaaksi. Alkoivat rankat sateet ja uuden vuoden vaiheella harvinaisen kovat pakkaset. Joulukuun kymmenentenä olivat Tonavan armeija ja yhdeksäs armeija kohdanneet romaanialaisvenäläisiä joukkoja Jalomitsalla ja Mitsilin luona Putsa on tällä puolella varustetuissa asemissa. Vielä onnistui murtaa nopeaan vastarinta, 12 kulkea Jalonitsan poikki ja 15 valloittaa Butsau kovan taistelun jälkeen. Jo 17 armeijaryhmä tapasi leikudella edessään uudet lujat asemat, jotka ulottuivat tonavalta kalmatujun suun kohdalta Ramniku saratin lounaispuolelle vuoristoon. Tämän länsi- ja luoteispuolella olevilla vuorilla romaanialainen ylläpiti läheistä kosketusta niiden joukkojen kanssa, jotka olivat arkkiherttua Kaalen armeijaryhmää vastassa. Generaalisotamarsalkka von Mackensen oli sillä välin tuonut kolmannenkin bulgaarialaisen armeijan tonavan oikealle rannalle. Se ei suista muun saakka kohdannut vakavaa vastarintaa, saavutti tämän joulukuun 24. ja kääntyi nyt Brailan oikeanpuolista siltavarustusta vastaan, Masinin luona ja siitä alaspäin. Tonavan länsipuolella olevalla leikudella armeijaryhmä saattoi vasta ampumatarpeita saatuaan ryhtyä hyökkäämään. Sangen katkeran kamppailun jälkeen yhdeksäs armeija joulupäivinä mursi venäläisromaanialaiset asemat, Vihollinen pakotettiin koko rintamalla perääntymään Serethin latvapuolta kohti, etupäässä Brailan ja Foxanin suuntaan. Sillä ei vihollisen vastarinta Serethin eteläpuolella kuitenkaan ollut vielä likimainkaan murrettu. Aina tammikuuhun saakka venyivät Valakiassa taistelut. Meidän joukkomme olivat pikaisen levon tarpeessa. Huolella ajattelin, kuinka saisin ne tästä kolkasta jälleen suurille sotanäyttämöille. Tosin oli tehty kaikki, jotta Romaanian rautatiet saataisiin taas liikekuntoon. Niiden kuljetuskyky ei kuitenkaan voinut olla suuri. Valmisteltiin sotaväen kuljetusta tonavaakin pitkin, talven tulo oli kuitenkin niin harvinaisen ankara, että sen jäätyminenkin oli otettava lukuun. Huolimatta kaikista valmistavista toimenpiteistä ei joukkojen poiskuljetus missään tapauksessa voinut käydä nopeasti. Vihdoin tammikuun neljäntenä Tonavan armeija valloitti Brailan uusien raskaiden taistelujen jälkeen. Serethin se saavutti Butsaun suulle saakka alaspäin. Tonavan armeijaan liittyen oli yhdeksäs armeija yhtämittaisin taisteluin, joissa venäläinen varsinkin kuuden päivänä ahdisti meitä erittäin tuimasti tunkeutunut Serethille saakka. Kahdeksan päivänä se valloitti Foksanin ja sen pohjoispuolella olevan seudun Putnaan saakka. Arkkiherttua Kaalen armeijaryhmä, jonka hyökkäys alkoi joulun vaiheilla, ei kuitenkaan edennyt vähäkään trotusta kohti. Joukkojen perinpohjainen uupumus, vuoden aika ja sää vaativat päättämään sotaretken. Mackensenin armeijaryhmän saavuttama linja olikin likimain sama kuin päämääräksi asetettu. Hyökkäys lakkautettiin. Armeijat kaivautuivat saavutetulle linjalle. Romaanian sotaretken toinen askel oli astuttu ja sotaretki siten päättynyt. Se oli ollut rikas urhoollisten joukkojemme uljaista ulotöistä, rikas johtajain suurista päätöksistä alimmasta johtajasta ylimpään armeijan johtoon saakka, mutta rikas vakavista huolistakin, joita ei kukaan tuntenut raskaammin kuin minä. Olimme lyöneet Romaanian armeijan, tuhoiskun antaminen sille oli ollut mahdotonta. Olimme saavuttaneet, mitä suinkin oli mahdollinen saavuttaa, mutta meidän täytyi kuitenkin jättää Dobrudsaan ja Valakiaan voimia, joita ennen Romaanian sotaan yhtymistä olimme käyttäneet Itä- ja Länsirintamalla ja Makedoniassakin. Vaikka olimmekin Romaanian armeijan voittaneet, olimme kuitenkin koko sodan käyntiin nähden heikontuneet. Romaanian sotaretkin päättyessä olivat 1916 vuoden syksyn taistelut saaneet lopullisesti meille edullisen ratkaisun. Tulosta ei saavutettu vain Siebenburgenin, Valakian ja Dobrudsan tappotantereilla, joilla sen ulkonaiset ilmaukset tulivat näkyviin, vaan myös länsirintaman, Isontson rintaman, Makedonian ja idän kamppailuissa. Se oli ollut kaikkien käytettävinä olevien voimien kokoamista yhteen päämäärään, ententen hyökkäyksen torjumiseen ja elämisen mahdollisuuksien säilyttämiseen itsellemme. Tuo hyökkäys oli mennyt myttyyn ja valakian apulähteet olivat meidän. Ententen suunnaton ylivoima ihmisiin ja sotatarpeihin nähden oli joukkojemme kunnon ja johtomme varmuuden ja päättäväisyyden johdosta mennyt tyhjiin. Torjuntataisteluissa saksalaiset joukot olivat monista tappioista huolimatta pitäneet puolensa, Itävalta-Unkarilaiset olivat osoittautuneet venäläisiä heikommiksi. Bulgaarialaiset olivat tuottaneet monta pettymystä. Turkkilaiset tekivät, mitä olimme heiltä odottaneetkin. Romaanian sotaretken liikuntataisteluissa oli saksalainen johto uudelleen osoittanut vanhan etevänmyytensä. Saksalaiset joukot, jotka osasivat temmata mukaansa liittolaisetkin, olivat vapaassa itsenäisessä toiminnassa lyöneet vahvan vihollisen. Tämä voi meitä vastaan taistellessaan teknillisten sotakeinojen paljottaisella käyttämisellä saavuttaa menestystä vain siellä, missä olimme puolustuskannalla, missä niitä ei ollut, siellä oli saksalainen taas etevämpi. Valtavan rintaman kaikilla osilla oli Saksan armeija ja jokainen yksityinen tehnyt parhaansa, kirjaimellisesti antanut viimeisensä. Vain tämän kautta oli käynyt mahdolliseksi se menestys, jonka vuoksi maailmanhistoria on saksalaiselle sotamiehelle laakerin antava. Nyt olimme välttämättä levon tarpeessa. Armeija oli mitä suurimmassa määrin menettänyt taistelutarmoaan ja tavattoman uupunut. Vihollinenkin näytti väsyneen. Sillä oli kuitenkin vielä ollut voimia menestykselliseen hyökkäykseen Verdunin luona ylivoimansa vuoksi se saattoi suoda joukoilleen enemmän lepoa. Meidän tuli ottaa lukuun, että ne toipuisivat pian. Luku, tilanne 1916-17 vuosien vaihteessa 1. Uuden sotavuoden mahdollisuudet olivat 1916 vuoden edullisesta päättymisestä huolimatta ylenmäärin vakavat. Varmaa oli, että entente vuoden 1917 varalle ryhtyi mitä suurimpiin ponnistuksiin, ei ainoastaan tappioittensa korvaamiseksi, mikä oli sille täysin mahdollista, vaan vielä yhä kartuttaakseen voimiaan ja lisätäkseen lukumäärään perustuvaa ylivoimaansa. Sen täytyi niin varhain kuin suinkin ja ankarammin kuin syksyllä 1916 käydä vielä uupuneiden joukkojemme kimppuun saadakseen lopullisen voiton. Ranska oli jo luovuttanut lapsensa. Sen pataljoonissa oli enää vain kolme komppaniaa neljän asemesta. Mutta siirtomaissaan sillä oli erinomaisen suuri ihmismäärä, josta se yhä enemmän ja enemmän ammensi. Englanti täydensi ja lisäsi armeijaansa. Varsinkin Venäjä ryhtyi sangen suuriin muodostelupuuhiin. Divisiooniinsa se jätti vain 12 pataljoonaa, pattereihin vain kuusi tykkiä ja ylijäämästä neljästä pataljoonasta ja kunkin patterin seitsemännestä tai kahdeksannesta tykistä se muodosti uusia divisioonia. Tämä muodostelu tuotti suuren voimanlisäyksen. Ranskalaisten upseerien piti uudelleen muodostaa ja kouluttaa Romaanian armeija. Molempain kansain hengenheimolaisuuden ja sen vaikutuksen vuoksi, joka ranskalaisilla on romaanialaisten henkiseen elämään ja varsinkin romaanian armeijaan, saattoi odottaa, että ranskalainen upseeri perehtyisi romaanian armeijan psyykeen ja saisi paljon aikaan. Oli todennäköistä, että Itävalta-unkarilaisista sotavanneista ja Venitselokseen liittyneistä kreikkalaisista muodostettaisiin yhä uusia joukkoja. Saksalla ja sen liittolaisilla ei ollut mitään, mitä heittää vaakakuppiin vastapainoksi. Ylimmän armeijan johdon suunnittelema tykistön lisäys ja 13 uuden divisionan muodostaminen ei ollut täysipätöinen voimain lisäys, entiset ryhmät, kun sen kautta heikontuivat. Jalkaväkipataljonain muodostaminen oli mahdollinen vain kuluvan vuoden täyteväkeä käyttämällä ja pataljonain mieslukua vähentämällä todellisen voimainisäyksen olisi puolalaisen armeijan luominen tuottanut. Pian kävi kuitenkin ilmeiseksi, ettei se onnistuisi. Ei sen vuoksi ollut muuta neuvoa kuin hankkia Saksasta ja sen liittolaismaista mahdollisimman suuret ihmisvarat. Sotateollisuus, joka ententevaltioissa valtioissa oli kehittynyt yhä pitemmälle, lisäsi edelleen uhkaavassa määrässä vihollisen miesluvusta johtuvaa ylivoimaa. Se työskenteli yksin omaan sotaa varten. Julaistiin laajakantoisia työväestöä koskevia pakkolakeja ja määräyksiä ja alistuttiin niihin ilman sanottavaa vastustusta. Työvoimia oli riittävästi käytettävissä. Mitään raaka-aineita ei puuttunut, tuotanto ei ollut vähentynyt, elämä ententemaissa kulki säännöllistä latuaan. Valtameret olivat vapaasti niiden käytettävissä. Pohjois-Amerikan Yhdysvallat antoivat nyt mitä suurimmassa määrässä apuaan ja loivat uutta. Teknillisiltä varustuksiltaan kehittyivät ententen joukot yhä täydellisemmiksi ja saavuttivat siihen saakka kuulumattoman voiman. Lännessä tämä oli käynyt armottomasti ilmi. Myöskin idän taisteluissa vuonna 1916 olivat teknilliset sotavälineet ja nimenomaan ampumatarpeet hyvin huomattavasti lisääntyneet. Venäjä oli sijoittanut osan omista sotatarvetehtaistaan Donetsjoen hiilialueelle ja laajentanut niitä suuresti. Japani valmisti varustuksia yhä uutterammin. Sitten, kun Murmanin rata oli valmistunut ja Siperian rautatietä oli teknillisesti paranneltu, lisääntyi tietysti tavaran tuonti Japanista, Amerikasta, Englannista ja Ranskasta. Entente pystyi kaikilla sotanäyttämöillä kohottamaan yhä korkeammalle mieslukuun perustuvan ylivoimansa sotatekniikan kaikilla eri aloilla saavutetun voiman lisäyksen avulla ja tuhoamaan meidän joukkojamme vielä enemmän kuin Sommen ja Verdunin taistelukentillä. Meidän sotavoimiemme vahvistamiseksi saattoi ja täytyi teollisuutemme tehdä paljon. Oli ymmärrettävää, että kestäisi kauan ennen kuin suunnitelmat tässä suhteessa toteutuisivat. Varmaa oli, etteivät meidän sotatarvetehtaamme valtavasta tuotannostaan huolimatta, saivatpa ne työväkeä kuinka paljon hyvänsä, mitenkään kyenneet pääsemään vihollisen saavutusten tasalle, niin kauan kuin sen suuremmoinen teollisuus sai edelleen häiritsemättä työskennellä rauhallisia aikoja muistuttavissa olosuhteissa. Tasavertaisiin voimiin ei siis tässä suhteessa voitu ehtiä. Mieslukumme ja sotavarustustemme ollessa tuntuvasti heikompia oli pantava painoa sotajoukon puolustuskuntois uuden kehittämiseen. Oli luonnollista, että se tällaisissa oloissa oli mitä huolellisimmin asestettava, järjestettävä sekä koulutettava. Kaikki välttämättömät valmistukset oli tehty. Mutta me tiesimme, että vihollinen pian mukautuisi meidän uusiin menetelmiimme. Voittoennätyksemme oli siis ohimenevää laatua. Ydin armeijan johto oli pakotettu ottamaan lukuun, että vihollisen miehistön ja sotavälineiden valtava ylivoima 1917 vuoden kuluessa oli käyvä vielä paljoa tuntuvammaksi kuin vuonna 1916. Se sai pelätä, että rintamamme eri osissa riehuisi aikaisin sommen taisteluja, joiden raivoa meidänkään joukkomme eivät ajan pitkään jaksaisi kestää sitä suuremmalla syyllä, kun vihollinen ei suonut meille minkäänlaista levon hetkeä, eikä aikaa sotavarustusten kokoamiseen. Asemamme oli ylen vaikea ja keinoa selvitä siitä oli tuskin löydettävissä. Emme voineet ajatella omaa hyökkäystä, olimme pakotetut säilyttämään reservimme puolustuksen varalle. Minkään ententevaltion romahdusta emme uskaltaneet toivoa. Häviömme näytti selvältä, jos sota jatkui. Tämän lisäksi olivat meidän tahollamme taloudelliset edellytykset uuvutussodan käyntiin sangen epäsuotuisat. Kotoiset voimat olivat peräti väsytetyt. Me olimme huolissamme elinehdoistamme ja samalla sielullisesta joustavuudestamme. Me emme taistelleet nälkäsaarolla eikä kiihoitustyöllä viholliskansojen mielentilaa horjuttaaksemme. Kun tarkasteli tulevaisuutta, näytti se ylen synkältä. Se ylpeä ajatus yksin rauhoitti, että me olimme siihen asti jaksaneet vastustaa ylivoimaista vihollista ja olimme kaikkialla omien rajojemme ulkopuolella. Luku, tilanne 1916-17 vuosien vaihteessa 2. Kenraalisotamarsalkka ja minä olimme tästä tilanteen vakavuudesta täysin yhtä mieltä. Me emme olleet tulleet siihen yhtäkkiä, se oli elokuun lopulla 1916 tapahtuneesta viran vastaanotosta asti meissä vähitellen itsestään kehittynyt. Tämän käsityksemme mukaisesti oli jo syyskuulla ryhdytty läntisellä rintamalla rakentamaan suuria selkäpuolen asemia, Siegfried-asemia Arrasista, Cambrain-editsessä Int-Keneitiniinla. Fereen vaily sur aisneen kulkevalle linjalle, minkä kautta suoristuisi Albertista Rojehan nojonin lounaispuolitse Soissinsiin, vaily sur aisneen johtava laaja kaari, johon sommen taistelun aikana oli syntynyt syvä mutka ja Michel-asemia, joiden tuli suoristaa Verdunista etelään etainin kortsin linjan etupuolitse kulkeva Saint-Mihielin kaarelma. Näiden strategisten asemien avulla voitiin lyhentää rintamaa sekä säästää voimia ja valmistukset niihin siirtymiseksi suoritettiin suunnitelman mukaisesti. Syyskuulla 1916 jäi luonnollisesti avoimeksi kysymys, oliko noihin asemiin peräydyttävä ja miten niitä oli käytettävä. Aluksi ne olivat vain rakennettavat. Siitä johtui välttämättömästi laajoja toimenpiteitä. Minä vaadin kotimaasta Sangen suuria työvoimia. Mutta ne riittivät tyydyttämään ainoastaan läntisen rintaman tarpeet. Idässä emme voineet valmistaa tällaisia asemia. Asemien rakentaminen, sotajoukon kehittäminen puolustustaisteluun ja kotimaan voimien tarkka käyttö merkitsivät erittäin paljon sodankäyntikeinoina. Ratkaisu saattoi niiden avulla lykkääntyä tuonnemmaksi, jos hallitus kykeni nostattamaan koko kansan sotaisaksi mutta sotaa ne eivät mitenkään voineet saattaa suotuisaan päätökseen. Tulevaisuus oli siis aivan hämärä, sattumiin ei sotilaan käy luottaminen. Sen vuoksi tuli kysymys rauhasta ja sukellusveneistä meille tavattoman suurimerkitykselliseksi. Oli siis valittava rauha, häviö ilman rajoittamatonta sukellusvenesotaa tai voiton mahdollisuus sukellussodan avulla, joka edellytti hyökkäyssotaa merellä, kun maalla turvauduttiin puolustukseen. Nimitys rajoittamaton sukellusvenesota ei ole täysin paikallaan, yhtä vähän kuin nimitys häikäilemätön sukellusvenesotakaan. Syyskuulla 1916 valtiokansleri mietiskeli sitä mahdollisuutta, että presidentti Wilson esiintyisi rauhanvälittäjänä. Eri tahoilla Saksassa pidettiin tätä ajatusta Sangen epämiellyttävänä, sillä Amerikan yksipuolinen ententevaltioiden suosinta oli meillä herättänyt kasvavaa katkeruutta. Valtakunnan hallituksen oli vaikea jättää tuota mielialaa huomioon ottamatta. Valtiokansleri ehdotti kuitenkin hänen majesteetilleen, että lähettiläälle, Kreivi Bernstorffille olisi annettava ohjeet, joiden mukaan tämä koettaisi saada Wilsonin esittämään valloille rauhantarjouksen mahdollisimman pian, joka tapauksessa vielä ennen marraskuun alussa tapahtuvaa presidentinvaalia. Minä olin asiasta aivan samaa mieltä ja sydämestäni siitä iloitsin, vaikkakin tuntiessani vihollistemme hävityshalun suhtauduin siihen epäilevästi. Heidän toiveensa vuoteen 1917 nähden olivat niin paljon paremmat kuin meidän, että minä en uskonut presidentti Wilsonin rauhanaloitteen menestymiseen, vaikkakin sitä toivoin. Odotin suurella jännityksellä, ilmestyisikö lokakuussa presidentti Wilsonin taholta tarjousta mutta hänen vaalipäivänsä marraskuussa kului kuten koko marraskuukin, eikä hän sitä tehnyt. Silloin en minä enää uskonut hänen välitykseensä. Nyt esiintyi Kreivi Burjan ehdottaen, että neliliiton itsensä oli ryydyttävä toimeen ja tehtävä vihollisille rauhantarjouksensa. Tähän hankkeeseen suhtauduin yhtä epäilevästi, vaikka saattoihan sitä koettaa. Meidän oli kuitenkin vältettävä kaikkea, mikä voisi näyttää heikkouden merkiltä. Se olisi vaikuttanut painostavasti sotajoukkoon sekä kansaan ja vain kiihoittanut ententen kaksinkertaisiin ponnistuksiin meidän tuhoamiseksemme. Minä otin osaa tähän rauhanhankkeeseen sikäli kuin valtiokansleri kääntyi siinä minun puoleeni. Jotta ei vihollinen joutuisi siihen väärään käsitykseen, että me tunsimme itsemme heikoiksi, pyysin minä lykkäämään asian toteuttamisen siksi, kunnes Romaanian sotaretki oli saatettu varmaan päätökseen. Joulukuun kuudes päivänä antautui Bukarest ja silloin minä pidin sotilaallista tilannetta niin taattuna, etten mitenkään epäilyt rauhannootin julkaisemisen suotavuutta. Myöskin siviiliasevelvollisuus, joka sillä välin oli tullut laiksi, oli omiansa osoittamaan, että päättävästi tahdottiin taistella edelleen, jos meidän tarjouksemme hylättäisiin. Hänen majesteettinsa keisari oli täydellä harrastuksella omaksunut rauhanaloitteen. Selvästi ilmeni, että hän suuren vastuunalaisuutensa tuntien tahtoi niin pian kuin mahdollista valmistaa maailmalle rauhan. Joulukuun 12. päivänä julaistiin Neliliiton rauhantarjous. Mahdollisten rauhanehtojemme johdosta seurasi ajatusten vaihto, jonka tulos tuli näkyviin Kreivi von Bernstorffille tammikuun 29. päivänä annetussa ilmoituksessa. Rauhaa koskeva tiedonanto otettiin ententen sanomalehdistössä mahdollisimman epäsuosiollisesti vastaan. Mitään sovinnon mahdollisuutta ententen kanssa ei kohta voinut enää ottaa lukuun. Se oli sitoutunut päätöksiin ja salaisiin sopimuksiin, jotka ainoastaan meidän täydellisen häviömme kautta olivat toteutettavissa. Tammikuun 30. päivänä Entente antoi vastauksensa, jolla se selvästi osoitti, että se tahtoi meidän tuhoamme. Väite, että tarjouksemme sävy jo ennakolta teki sen menestymisen mahdottomaksi, ei ole paikallaan. Koko asemamme pakotti meidän käyttämään luottavaa kieltä. Minä asetuin myöskin sotilaallisista syistä sille kannalle. Joukkomme olivat aikaansaaneet valtavan paljon. Miten olisivat ne asian ymmärtäneet, jos me olisimme toisenlaista puhetapaa käyttäneet? Rauhantarjous ei saanut vahingoittaa joukkojemme sotakuntoa, eikä se sitä tehnytkään, tarjous, kun pysyi yksinäisenä ja joukkojemme henki oli vielä hyvä. Jos entente olisi rehellisesti halunnut oikeus ja sopimusrauhaa, niin olisi se saattanut ja sen olisi täytynyt saapua neuvottelupöydän ääreen. Siellä olisi se voinut esittää vaatimuksensa. Jos neuvottelut Saksan edustajien mahdollisesti osoittaman valtaushalun vuoksi olisivat rauenneet, niin olisihan ententellä ollut tilaisuus nostattaa meidän kantaamme vedoten kansansa jälleen taisteluun. Me sen sijaan emme tässä tapauksessa olisi enää voineet saada jo silloin rauhaa kaipaavaa Saksan kansaa kamppailuun. Vielä vähemmän olisivat sotaan väsyneet liittolaisemme meitä seuranneet. Tämä yksinkertainen ajatuksen juoksu osoittaa vakuuttavasti, että me tehdessämme tarjouksemme olimme valmiit oikeus- ja sopimusrauhaan. Ententen epäävä kanta tällöin ja kaikissa myöhemmissä tilaisuuksissa todistaa myöskin selvästi, ettei se halunnut ryhtyä mihinkään neuvotteluihin, koska ne olisivat ilmaisseet maailmalle meidän rauhanvalmiutemme. Se pelkäsi tuon seikan johtavan tuhoamiskiihkon heikentymiseen omassa piirissään ja se tahtoi meidät kuitenkin rauhanteossa ratkaisevasti lyödä sekä heikentää. Tällä välin oli nyt presidentti Wilson kuitenkin joulukuun 18. päivänä laatinut sotakäyville valloille nootin saadakseen selville kaikkien nyt sotakäyvien valtojen mielipiteet ehdoista, joiden perusteella sota voitaisiin lopettaa. Presidentti tahtoi ilmeisesti vertailla kummankin puolisia vaatimuksia ja hakea sovinnon keskitien. Hän ajatteli rauhaa ilman voittajia ja voitettuja. Nuotti jätettiin 21 päivänä. Valtakunnan hallitukselle oli marraskuussa ilmoitettu tästä Wilsonin aikomuksesta. Sen käsityksen mukaan oli silloin presidentin pitkäaikaisen vitkastelun vuoksi kyseenalaista, toteuttaisiko tämä tosiaan myöskin aikomuksensa. Hallituksen kantaa en minä kuitenkaan yksityiskohtia myöten tunne. Neliliiton hallitukset ehdottivat jo joulukuun 26. päivänä, että sotaa käyvien valtojen edustajat kokoontuisivat heti miten puolueettomaan paikkaan. Ne poikkesivat Wilsonin tarkoituksista siinä, että halusivat neuvotella välittömästi itse vastustajien kanssa. Amerikan vastainen mieliala Saksassa lienee ollut siihen vaikuttamassa. Entente oli kuitenkin täysin hylkäävällä kannalla vastaus, jonka se tammikuun 12. päivänä antoi, vahvisti joulukuun 30. päivän nootin, se ehkä osoitti vain vielä suurempaa tuhoamiskiihkoa kuin viimeksi mainittu. Siitä ilmeni Lloyd Georgein rautainen tahto, tuon miehen, joka joulukuun alussa oli muodollisestikin ottanut käsiinsä hallitusvallan Englannissa. On hyvä lukea yhä uudelleen ne vastaukset, jotka Entente antoi meidän rauhantarjoukseemme ja Wilsonin noottiin. Monen käsitys sopimusrauhan mahdollisuudesta tulee sen kautta selvenemään. Kumpikin yritys rauhan lähentämiseksi oli siten rauennut. Sota oli Ententen tahdosta edelleen jatkuva. Ainoastaan asevoimin piti se ratkaistamään. Voitto taikka tappio oli oleva tunnussanana. Tämän johdosta oli pakko varustautua edelleen ja ylläpitää taistelunhalua vaatimuksiamme vastaavalla tavalla, mutta samalla oli käytettävä myöskin kaikkia niitä taistelukeinoja, joita Saksalla saattoi olla. Ruku, tilanne 1916-17 vuosien vaihteessa kolme. Kenraalisotamarsalkka ja minä olimme arvioidessamme asemaa ja, ikävä kyllä, Oikeutetusti epäillessämme rauhanhankkeen onnistumista ryhtyneet jo aikaisin sotilaallisesti tutkimaan sukellusvenesotaa jyrkemmässä muodossa tapahtuvana vedenalaisena saartosotana. Rajoittamaton sukellusvenesota oli viimeinen keino, jonka avulla saattoi taistelun johonkin aikaan saada voitokkaasti päättymään. Jos sukellusvenesota tässä muodossa voi vaikuttaa ratkaisevasti ja merisotilaspiireissä uskottiin siihen, niin sotilaallinen velvollisuus Saksan kansaa kohtaan vaati siihen ryhtymään. Kuten mainittu, olimme me elokuun 30. päivänä ilmaiseet vastustavamme rajoittamatonta sukellusvenesotaa, huomioauttaen, ettemme pitäneet ajankohtaa vielä siihen sopivana. Valtiokansleri von Bethmann silloin tämän totesi ja lisäsi, että hän näin ollen saartosodan muodossa käytävää sukellusvenesotaa koskevan päätöksen jättää kenraalisotamarsalkan erikoisen selityksen varaan. Rajoittamaton sukellusvenesota oli alkava siinä tapauksessa, että kenraalisotamarsalkka sitä toivoi. Samanlaisen ajatuksen esitti valtakunnan kansleri valtiopäivillä syyskuun 28. päivänä. Kysymys sukellusvenesodan tarkoituksenmukaisuudesta oli sillä välin herättänyt valtiollisten puolueiden kesken jyrkkää erimielisyyttä ja kiihdyttänyt mieliä tavattomasti, kun oikeistopuolueet sitä sangen hartaasti kannattivat, vastustivat sitä yhtä kiivaasti hallitusta lähellä olevat vasemmistolaiset. Herra von Bettmannin huomautukseen nojaten hallitus ensi kerran haki ylimmältä armeijan johdolta tukea itselleen valtiollisessa taistelussa. Minä olen sitä syvästi valittanut. Sitä ei olisi pitänyt tehdä. Ylin johto oli pysyttäytynyt syrjässä kaikesta poliittisesta toiminnasta, eikä se ollut mitenkään halunnut muutosta tässä suhteessa. Sitä kiusallisempaa oli kenraalisotamarsalkasta ja minusta Herra von aikaan aikaansaama liike. Ylin johto saatettiin tosiasiallisesti yhä suuremmassa määrässä vastuunalaiseksi siitä, käytiinkö rajoittamatonta sukellusvenesotaa vaiko ei. Lokakuun alussa olimme keskustelleet amiraaliesikunnan päällikön kanssa rajoittamattomasta sukellussodasta ja ryhtyneet harkitsemaan sen aloittamista. Valtiokanslerin asian johdosta aloittaman kirjeenvaihdon kuluessa pyysimme me lokakuun viidentenä päivänä häneltä vielä kerran vastuunalaisuutta koskevaa määrittelyä. Lokakuun kuudes päivänä selitti kansleri, että rajoittamatonta sukellusvenesotaa koskeva ratkaisu sisältyi itsessään keisarin käskyvaltaan, mutta puolueettomiin kohdistuvan vaikutuksensa vuoksi kuului se ulkopolitiikan piiriin. Hän, kansleri, oli siitä siis yksin valtiosäännön mukaisesti vastuussa, jota ei voinut toiselle siirtää. Hänen kantaansa nähden tulisi kenraalisotamarsalkan mielipiteellä olemaan sangen suuri merkitys. Tätä käsitystä vastaan ei voi väitellä. Kenraalisota Marsalkka ei voinut mitenkään riistää valtiokanslerilta tämän vastuunalaisuutta, eikä hän ollut sitä koskaan ajatellutkaan. Minä yhdyin täydellisesti hänen käsitykseensä. Mutta tuo selitys merkitsi valtiokanslerin varhaisempiin lausuntoihin nähden melkoista muutosta, sillä hän oli ne esittänyt edellyttäen, että me kuuluisimme sukellusvenesodan vastustajiin. Lokakuulla 1916 alkoi sukellusristeilijäsota, jossa laivat oli pidätettävä ja perinpohjin tarkastettava. Se menestyi hyvin ja herätti levottomuutta vihollisen taloudellisessa elämässä. Se oli hyvä todistus aseesta. Mutta oli otettava huomioon, että vastustajan puolustuskyky aivan pian vahvistuisi ja sitten menestys alkaisi vähetä tarkasteltaessa, mikä talouspoliittinen vaikutus sukellusvenesodalla eri muodoissaan oli sodan käyntiin, oli meidän ohjeenamme amiraaliesikunnan päällikön ja valtiokanslerin arvostelu. Ollakseen tästä sekä erikoisesti rajoittamattoman sukellusvenesodan tarkoituksenmukaisuudesta selvillä, oli ylin armeijan johto yhtä mittaa kosketuksissa kummankin kanssa. Sitten kun olimme voittaneet Romaanian, ei ylin armeijan johto enää pelännyt, että Hollanti ja Tanska sekaantuisivat meidän vahingoksemme sotaan. Yhä edelleen kuitenkaan ei voinut mitään panna vaaralle alttiiksi. Jos kävi tarpeelliseksi, piti saartosota aloittaa vasta sitten, kun Romaanian sotaretki oli päättynyt ja siellä olevat joukot tuotu Saksaan sekä länsi- ja itärintamalle. Ne saatoimme ajoissa havaita, ettei se voinut tapahtua ennen helmikuun alkua. Niin ikään oli itsestään selvää, että oli odotettava, mikä vaikutus presidentti Wilsonin mahdollisilla rauhanvälityshankkeilla, joita valtakunnan hallitus oli syyskuulla puuhanut, sekä meidän rauhantarjouksellamme tulisi olemaan. Jos vihollisuuksien päättyminen näytti mahdolliselta, eihän silloin enää sukellusvenesotakaan suunnitelman mukaisessa muodossaan ollut tarpeen kaikki laskelmat antoivat vähäisen tuloksen. Joulukuun viimeisinä tai tammikuun ensimmäisinä päivinä voitiin saada varmuus siitä, menestyivätkö meidän rauhanhankkeemme. Myöskin tämä seikka puhui sen puolesta, että tarpeen tullen välttämätön sukellusvenesota oli aloitettava helmikuun alussa. Valtakunnan hallituksen varhemmat epäilykset Hollannin ja Tanskan esiintymiseen nähden haihtuivat, myöskin Sveitsin, Espanjan Norjan ja Ruotsin suhtautumisesta puhuttiin huolettomasti. Sitä vastoin oli määrätyllä varmuudella otettava se mahdollisuus huomioon, että Pohjois-Amerikan Yhdysvallat saattoivat ryhtyä sotaan meitä vastaan. Ylimmän armeijan johdon täytyi sotilaallisissa laskelmissaan ottaa lukuun nämä vastuunalaisten piirien esittämät seikat. Ententen sodan se olisi merkinnyt ensimmäisenä vuonna 5-6 divisionan lisäystä ja myöhemmin, jollei sukellusvenesota olisi vaikuttanut tehokkaasti, vakavaa ja sangen paljon painavaa vihollisvoimien kasvua. Ei voinut epäillä, etteikö Amerikka kerran sotaan sekaannuttuaan asestautuisi samoin kuin Englantikin oli tehnyt ja etteikö Entente saisi Yhdysvaltoja tämän maan kannan ja tarmon vuoksi ryhtymään yhä uusiin varusteluihin. Mitä tuli sotateollisuuden nousuun Yhdysvalloissa, en minä sitä erityisesti pelännyt. Se työskenteli jo nyt ententen hyväksi kaikin voimin. Amiraaliesikunnan päällikkö, valtiokanslerin ystävä, mutta samalla rajoittamattoman sukellusvenesodan innokas puoltaja toivoi varmasti, että tällainen sukellusvenesota puolen vuoden kuluessa vaikuttaisi ratkaisevasti sotaan. Tonniston menetys ja merenkulun vähennys tuottaisivat Englannille taloudellisia vaikeuksia ja tekisivät sodan jatkamisen mahdottomaksi. Tässä suhteessa vetosi hän paitsi omaan velvollisuuksien mukaiseen käsitykseensä myöskin Saksan taloudellisen elämän huomattavien edustajien mielipiteeseen. Tonniston puute tulisi ehkäisemään sotaliikennettä, etenkin lukuisten sotatarvekuormastojen vientiä Ranskaan, ja ne joutuisivat helposti suoranaisen tuhonkin alaisiksi. Sukellusveneiden luku olisi tätä tarkoitusta varten riittävä, ja korjausrakennustoiminta tulisi valtakunnan merisotaviraston käsityksen mukaan sujumaan mahdollisimman hyvin, häviöt voitaisiin runsaasti peittää. Tosin ei vuonna 1916 ollut lisätyin voimin rakennettu sukellusveneitä, sitten kun sukellussota oli periaatteellisesti hylätty. Miehistökysymys oli ratkaistavissa. Miehistö oli otettava etupäässä toisesta laivastosta, jossa oli vanhimpia laivoja, mutta myöskin muista laivoista oli saatavissa keski-ikäluokkaan kuuluvia upseereita ja insinöörejä. Luonnollisesti ei laivastonkaan määrättyä vahvuutta saanut vähentää. Kun vihollisen merisotavälineet runsaan uutisrakentelun ja Yhdysvaltain mahdollisen sekaantumisen vuoksi yhä enenivät, täytyi sen edustaa sellaista voimaa, että sukellussodan suoritus oli taattu. Laivaston oli avattava vihollisen miinavyöhykkeen läpi tie sukellusveneille. Sen piti myös olla niin kunnioitusta herättävä, ettei vihollislaivasto saattanut mitenkään yrittää ehkäistä liikennettä Itämerellä. Amiraaliesikunnan päällikkö uskoi lisäksi, että rajoittamattoman sukellussodan julistaminen vaikuttaa samalla myös pelästyttävästi puolueettomaan merenkulkuun, joka oli tähän saakka hyödyttänyt etupäässä ententeä. Hän oli selvillä siitä, että siihen tarvittiin valtiollisten virastojen ehdoton kannatus, jota hän kuitenkin sai tulevaisuudessa väliin kaivata. Keskusteltiin Amerikasta Ranskaan tapahtuvasta joukkojen kuljetuksesta ja niiden muonitusmahdollisuuksista. Merisotalaitos laski, että kuljetettaessa sotajoukkoa kuormastoineen ja asessaattueineen tarvittaisiin joka miestä kohti laivatilaa vähintään viisi tonnia. Tämä laskelma osoittautuikin Saarenmaan retkellä syksyllä 1917 oikeaksi. Tutkimukset johtivat meille suotuisaan tulokseen. Siten jos jokseenkin lyhyessä ajassa kuljetettiin miljoona amerikkalaista sotilasta meren yli, tarvittiin siihen viiden miljoonan tonnin laivatila. Mutta länsivaltojen muonitus vaati tonniston niin tarkoin, ettei tätä määrää voitu luovuttaa muihin tarkoituksiin lyhyeksikään aikaa. Sukellusvenesotaa taloudellisesti arvioidessaan oli valtakunnan hallitus epävarma. Lopulta sisäasiain virasto, vaikka vasta sitten, kun sukellusvenesota oli alkanut, asettui suosiolliselle kannalle. Samoin teki valtiokanslerikin. Tuntiessani sotaa ja tietäessäni vihollisen tahdonlujuuden suuruuden en minä pitänyt merisotalaitoksen lukuja rajoittamattoman sukellusvenesodan odotetusta vaikutuksesta ehdottomasti varmoina. Minä tiesin myöskin, että taloudellisia ja liikennekysymyksiä on erittäin vaikea arvioida. Minä uskoin, että saattoi luottaa ainakin vuoden perästä tapahtuvaan ratkaisevaan vaikutukseen, siis ennen kuin Amerikka ehtisi esiintyä uusilla joukoillaan sotanäyttämöllä. Minä toivoin, että siihen saakka asema maalla pysyisi ennallaan niiden toimenpiteiden nojalla, joihin oli ryhdytty ja vielä oli määrä ryhtyä, jos sukellusvenesota häiritsemällä vihollisen taloudellista elämää vahingoittaisi sen sotateollisuuden aikaansaannoksia ja vähentäisi sotatarpeiden kuljetusta Ranskaan. Tässä suhteessa pidin lähimpiä kuukausia erittäin tärkeinä. Kun joulukuun keskipalkoilla kävin länsirintamalla, Ilmaisin sikäläisen tilanteen minuun uudelleen tekemän syvän vaikutelman johdosta eräässä Berliinin lähettämässäni sähkösanomassa mielipiteeni asiasta. Minä en silloin enää toivonut mitään tuloksia rauhantarjouksesta. Joulukuun 23. päivänä toi kenraalisotamarsalkka esiin pitkähkössä lausunnossaan valtiokanslerille rajoittamattoman sukellusvenesodan välttämättömyyden. Joulukuun 24. tämä ilmoitti olevansa valmis ryhtymään keskusteluihin heti, kun jonkinlainen ententen vastaus saattaisi rauhanhankkeemme varmaan ratkaisuun. Uudistaen lokakuun kuudentena antamansa lausunnon valtiokansleri tällöin vielä kerran esitti mielipiteenään, että rajoittamaton sukellusvenesota kuului ulkopolitiikan piiriin, josta hän yksin oli valtiosäännön mukaan vastuussa, jota ei voinut toiselle siirtää. Tähän kysymykseen nähden ei käsityksemme ollut muuttunut. Valtiokansleri sai kantaa vastuunalaisuutensa, me kannoimme omamme. Eräässä sähkösanomassa herra von Bethmanille generaalisotamarsalkka asemansa selittämiseksi lausui, että teidän ylhäisyytenne valtiokanslerina vaatii tosin lopullista vastuuta, mutta minä luonnollisesti edelleenkin kaikin voimin, täydellisesti tuntien vastuunalaisuuteni sodan voitokkaasta päättymisestä, pidän kiinni siitä, että sotilaallisesti tapahtuu se, minkä katson siinä suhteessa oikeaksi. Ylimmällä armeijan johdolla, kuten valtiokanslerillakin, oli oikeus ja velvollisuus vaatia korkean asemansa täydellä arvovallalla mielipiteelleen vaikutusta tässä vakavassa ja paljon painavassa kysymyksessä. Jos syntyi erimielisyyttä, niin kuului ratkaisu hänen majesteetilleen. Siltä varalta, että ententen vastaus meidän rauhantarjoukseemme ja Wilsonin välityshankkeeseen olisi kielteinen, saapui valtiokansleri jo joulukuun lopussa neuvotteluihin plessiin. Mitään ei vielä lopullisesti päätetty. Ratkaiseva neuvottelu tapahtui hänen majesteettinsa puheenjohdolla, sitten kun meidän tarjoukseemme oli tullut vastaus Ententeltä ja kun varmasti odotettiin Ententen asettuvan samalle kannalle siihen aloitteeseen nähden, jonka presidentti Wilson oli tehnyt tammikuun yhdeksäntenä. Amiraaliesikunnan päällikkö edusti mielipiteitä, jotka edellä olen esittänyt. Hän oli sitä mieltä, että rajoittamaton sukellusvenesota muutamassa kuukaudessa vaikuttaa ratkaisevasti sotaan ja puolusti sitä. Kenraalisota esitti meidän käsityksemme tilanteesta ja hänkin puolsi sitä. Valtiokansleri valaisi sitä vaikutusta, jonka tämä taistelukeino voisi tehdä puolueettomiin, erittäinkin Pohjois-Amerikan Yhdysvaltoihin. Hän piti Amerikan sekaantumista sotaan mahdollisena sekä todennäköisenä ja pelkäsi, että ententen Belgialle antama elintarveavustus kohtaisi vaikeuksia. Meidän rauhantarjoustamme hän piti rauenneena. Uusia rauhanmahdollisuuksia, jotakin uutta yritystä Wilsonin taholta joulukuun 18. päivänä tehtyä aloitetta pidettiin jo ratkaistuna, taikka erikoisrauhaa hän ei pitänyt luutavina, Yhtä vähän kuin sitäkään, että valtiollinen asemamme muuttuisi sen kautta, että joku vihollisistamme luhistuisi, kuten myöhemmin Venäjä. Se olisi luonut aivan uuden tilanteen ja vaikuttanut tietysti voimakkaasti laskelmiimme. Valtiokansleri arvosteli sotilaallispoliittista asemaamme samoin kuin mekin. Kun me uskoimme, että välttämättömät, raskaat johtopäätökset oli tehtävä tyynellä päättäväisyydellä, pysyi valtiokansleri yleisen luonnessävynsä mukaisesti epäröivänä ja päätteli jotenkin seuraavaan tapaan. Päätös rajoittamat omaan sukellusvenesotaan ryhtymisestä riippuu siis siitä vaikutuksesta, jota voimme odottaa, ja mutta jos sotilaspiirit pitävät sukellusvenesotaa välttämättömänä, niin en minä pysty sitä vastustamaan ja jos menestys on edessä, niin täytyy meidän toimia. Myöskin valtiokansleri, kuten muutkin hänen majesteettinsa neuvonantajat, puolsi siis rajoittamatonta sukellusvenesotaa tuntien täysin poliittisen vastuun alaisuutensa. Keisari yhtyi tähän mielipiteeseen ja antoi käskyn rajoittamattoman sukellusvenesodan aloittamisesta helmikuun ensimmäisenä sillä määräyksellä, että saartoalueella oleville puolueettomille laivoille oli myönnettävä aikaa niin paljon, että ne ehtisivät alueen jättää, taikka että ne, jos olivat matkalla sinne, saisivat päättää matkansa. Valtiokansleri työskenteli nyt amiraaliesikunnan päällikön kanssa valmistaakseen puolueettomille valloille nootteja, joissa julistettiin Englannin ympäri ja pitkin Ranskan länsirannikkoa ja välimerta ulottuva saarto. Ne piti esittää asianomaisille tammikuun kolmantena kymmenentenä ensimmäisenä. Amiraaliesikunnan päällikkö antoi lähemmät ohjeet sodankäynnistä saartoalueella. Tällöin hän otti varteen useita ulkoasiainviraston toivomuksia, joiden tarkoituksena oli ehkäistä välien katkeaminen Amerikan kanssa. Se oli luonnollisesti myöskin meidän toivomastemme mukaista. Ydinarmeijan johto ryhtyi puolestaan pohjoisen alueen ylipäällikön käskypiirissä kaiken varalta erinäisiin varmuustoimenpiteisiin, vaikkakaan ei valtiokansleri ollut Hollannin eikä Tanskan suhteen huolissaan. Suoja-asemien rakentaminen Pohjois-Lesvikiin oli edistynyt hyvin. Joku ratsuväkijoukko riitti puolestamme hieman vahvistamaan rajavartiota. Väliaikaisesti sijoitettiin sinne kenraalikomento, jonka tuli tutustua sikäläisiin oloihin. Hollannin puoleisella Saksan rajalla yhdistettiin rajavartiasto divisioonakomennuskuntiin ja asetettiin Munsteriin tulevan kenraalikomennon alaiseksi asemien rakentaminen ei ollut vielä pitkälle edistynyt. Belgian Hollannin puoleisella rajalla ei oltu myöskään kovin paljoa saatu aikaan. Oli ollut puute työvoimista. Yleensä olivat meidän suojatoimenpiteemme ainoastaan paperilla. Romaaniasta vapautuvien joukkojen piti vain tarvittaessa ne toteuttaa, muussa tapauksessa joukot saivat siirtyä länsirintamaa lujittamaan. Niiden tuli matkustaa aluksi Belgiaan. Luku, tilanne 1916-17 vuosien vaihteessa 4. Tammikuun keskivaiheella saapui ylimmälle armeijan johdolle ulkoasiaen virastolta jäljennös Kreivi Bernstorfin tammikuun kymmenentenä päivänä antamasta lausunnosta, jossa sanottiin, että asestettuja kauppalaivoja koskeva kirjelmä tekisi tyhjäksi presidentti Wilsonin rauhanvälityksen. Minä olin hämmästyksissäni sen johdosta. Mistään erikoisesta presidentin välityksestä ei enää ollut ollut puhetta. Kreivi Bernstorff saattoi siis tammikuun 10. päivätyssä kirjelmässään kosketella ainoastaan presidentin joulukuun 18. päivän toimenpidettä, johon entente vasta tammikuun 12. virallisesti vastasi, ja joka siten tämän vastauksen johdosta sai ratkaisunsa edeltäkäsin aavistetulla tavalla. Mistään uudesta hankkeesta ei minun käsitykseni mukaan ollut kysymys. Valtiokansleri oli samaa mieltä. Tammikuun 16. hän lausui Kreivi Bernstorffille tämän johdosta, me olemme päättäneet uskaltaa senkin uhalla, että välit katkeavat ja mahdollisesti syttyy sota Yhdysvaltain kanssa. Tämä sähkösanoma oli tuskin vielä ehtinyt Kreivi Bernstorfin käsiin, kun hän itse sähkötti ulkoasiainvirastolle, jolleivät sotilaalliset syyt ole välttämättömästi ratkaisevia, niin olisi rajoittamattoman sukellusvenesodan lykkääminen erittäin toivottava. Wilson luulee voivansa saada aikaan rauhan meidän esittämämme kaikkien kansojen samanlaisia oikeuksia koskevan periaatteen pohjalla. Välittäessään tämän sähkösanoman huomautti ulkoasiain valtiosihteeri pyytäneensä amiraaliesikunnan päälliköltä, että tämä liittämällä puolueettomia laivoja koskeviin määräyksiin varman rauhoitusajan, jota lähettiläs oli ehdottanut, vaikuttaisi siihen suuntaan, että välien rikkoutuminen Amerikan kanssa ei tulisi niin uhkaavaksi. Olen jo sanonut, että me olimme tähän suostuneet. Ulkoasiainvirasto ei ole voinut siis tästäkään Bernstorfin sähkösanomasta havaita, että yleinen tilanne olisi jollakin tavalla muuttunut. Valtiosihteeri olisi siihen muutoin viitannut. Minä en yleensä ole ollut selvillä valtakunnan hallituksen ja lähettilään välisestä vuorovaikutuksesta ja vain varsin katkonaisesti sain siitä tietoja. Neuvottelujen kulkua Yhdysvaltain kanssa en saanut seurata. Valtiokansleri ja ulkoasiainviraston valtiosihteeri valittivat, että yhteys lähettilään kanssa oli vaikea ja että siitä aiheutui helposti epäselvyyttä. Heidän täytyi velvollisuutensa mukaan käyttää hyväkseen jokaista mahdollisuutta, että rajoittamattomasta sukellusvenesodasta huolimatta välien katkeaminen Amerikan kanssa välttyisi. Minun hämmästyksekseni saapuivat valtiokansleri von Bethmann ja valtiosihteeri tohtori Zimmerman tammikuun 29. päivänä Plessiin. Meidät kutsuttiin yhteiseen neuvotteluun keisarin luokse. Oli kysymys uudesta rauhanvälitysehdotuksesta Wilsonin taholta. Valtiokansleri luki hänen laatimansa Kreivi Bernstorffille osoitetun kirjelmän, jossa hän kannatti rauhaa status quo anten pohjalla. Mahdollisten rauhanneuvottelujen perusteina piti, mikäli minä muistan, presidentti Wilsonille joko nyt taikka muussa tilaisuudessa antaa tieto seuraavista vaatimuksista. Ranskan miehittämä Ylä-Elsassin osa palautetaan ennalleen. Saksa ja Puola saavat Venäjää vastaan strategisesti ja taloudellisesti turvalliset rajat. Siirtomaat palautetaan sellaisen sopimuksen muodossa, joka takaa Saksalle sen väkilukua ja taloudellisten etujen arvoa vastaavan siirtomaaomistuksen. Saksan miehittämät ranskalaiset alueet palautetaan, mutta oikeus rajojen strategiseen ja taloudelliseen järjestelyyn ja rahavastikkeeseen pidätetään. Belgia palautetaan ennalleen Saksan turvallisuuden takaavilla, varmoilla määräyksillä, joista sovitaan Belgian hallituksen kanssa tapahtuvissa neuvotteluissa. Toimitetaan taloudellinen ja rahallinen tasoitus sillä perusteella, että kummankin puolen valloittamat ja rauhanteossa ennalleen palautettavat alueet vaihdetaan. Saksalaisten liikeyritysten ja yksityisten henkilöiden sodassa kärsimät vahingot korvataan. Kaikki sellaiset sopimukset ja toimenpiteet kumotaan, jotka rauhan tultua haittaisivat säännöllistä kauppaa sekä liikennettä, ja asianmukaiset kauppasopimukset solmitaan, varmuus merien vapaudesta. Nämä ovat ainoat Saksan taholta vihollisen tietoon tulleet ehdot, joiden laatimiseen minä olen ottanut osaa. Valtiokansleri ei vaatinut rajoittamattoman sukellusvenesodan nykkäämistä tuonnemmaksi. Lähettiläs valtuutettiin selittämään, että valtakunnan hallitus oli valmis antamaan käskyn sukellusvenesodan keskeyttämisestä heti, kun oli luotu rauhanneuvotteluille menestystä lupaava pohja. Kenraalisota marsalkka ja minä yhtyimme näihin päätöksiin. Kaikki tämä tapahtui hyvin nopeasti eräässä keisarin huoneessa. Siellä oli vielä esillä syntymäpäivälahjoja. Risteilijä Emdenin kaunis kuva on jäänyt muistiini. Tämän diplomaattisen hankkeen lähempää yhtenäisyyttä ja menoa en minä voi enää kuvata. Lausuin neuvottelun päätyttyä kenraalisotamarsalkalle epäileväni sitä tapaa, jonka kautta oli saatu meidän myötävaikutuksemme niin perin tärkeisiin päätöksiin. Toiselta puolen me emme olleet seikoista täysin selvillä, toiselta me taas muiden mukana olimme niistä moraalisesti vastuussa. Tammikuun 31. päivänä esitettiin Washingtonissa nootti, jossa julistettiin sukellusvenesota saartosotana alkavaksi ja, kuten Otaksun, valtakunnan hallituksen tammikuun 29. päivätty ilmoitus. Tammikuun 9. päivän jälkeen ei ollut ilmennyt minkäänlaisia sotilaallisia syitä, jotka olisivat saaneet kenraalisotamarsalkan taikka minun muuttamaan kantaamme, jonka mukaan sukellusvenesota oli aivan välttämätön. Amiraaliesikunnan päällikön esityksestä Viinissä päätti myöskin Itävalta-Unkarin hallitus ryhtyä sukellusveneillään rajoittamat omaan sotaan. Minä tervehdin kiitollisena tätä liittolaisystävällistä askelta ja sitä täydellä varmuudella odotinkin. Sukellusvenesota saattoi tehota vain, jos sitä käytiin välimerelläkin, missä menestys näytti erittäin lupaavalta. Kuului asiaan upottaa niin paljon tonnistoa kuin mahdollista. Myöskin kenraali von Konrad oli puoltanut Itävallan osanottoa. Kun Kreivi Sernin myöhemmin 1918 sanoi kannattaneensa rajoittamatonta sukellusvenesotaa välttääkseen selkkausta Saksan kanssa, niin ilmoitti hän asian, josta minulla silloin ei ollut tietoa. Kukaan ei ollut ajatellut sotilaallista painostusta Itävaltaan nähden. Kun arvioin, mitä kotimaassa ajateltiin, merkitsi minulle sangen paljon saada havaita valtiopäivien helmikuun 27. pidetystä istunnosta, että Saksan kansan rauhantarjouksemme rauettua jotenkin yksimielisesti asettui kannattamaan hallitusta. Enemmistösosialistien johtaja, herra Seideman, vaikkakin torjui vastuun sukellusvenesodasta, lausui asian yhteydessä seuraavaa. Koko maailma käsittää sen syvän tyydytyksen, jota tunsimme, kun hallitusperusteluilla, jotka lähenivät meidän perustelujamme, tarjosi maailmalle rauhaa. Kun vastustajat tunnetussa vastauksessaan Wilsonille paljastivat häikäilemättömän valloitus ja tuhoamishalunsa, niin silloin jälleen lujatahtoisesti päätimme nousta maatamme puolustamaan. Silloin ei kuulunut kansasta muuta kuin yksi ääni, mieluimmin vaikka mitä kuin sellainen rauha. Jokainen oli kyllä odottanut, etteivät vastustajat ilman mutkittelua ja vastaanhangoittelua, ilman omien voimiensa korostamista tai tunnusteluyrityksiä ja koekeskusteluja ottaisi vastaan Saksan kutsua neuvotteluihin. Mutta vain Sangen harvat olivat odottaneet, että he käyttäisivät niin häikäilemätöntä sekä vaativaa kieltä ja esittäisivät niin mielettömän kaikkia tosiasioita ivaavan rauhan ohjelman. Eivätkä he enää koskaan pääse vastaamasta ihmiskunnalle siitä verivelasta, minkä he ovat ottaneet hartioiliin hylätessään röyhkeästi Saksan rauhantarjouksen. Lloyd George on niiden päätösten kummi, joita valtakunnan hallitus sukellusvenesotaan nähden on tehnyt. Kärjistetyn sukellusvenesodan on päättänyt oikeastaan liittoutuneiden Rooman konferenssi. Sitten kun tämä ratkaisu on tehty, kun asia on pantu käyntiin, voimme mekin sydämestämme vain toivoa, että se pian toisi meille rauhan. Me luotamme siihen, että hampaisiin asti asestettu kansanvoima tekee mahdolliseksi sen, mikä vastustajistamme vielä tällä hetkellä näyttää mahdottomalta. Valtakunnan kunnian olemassaolon ja sen taloudellisen kehittymisvapauden täytyy tässä taistelussa säilyä koskemattomina. Se oli juhlallinen tunnustus ja kehoitus äärimmäiseen kamppailuun silloin, kun vihollinen tahtoi meidät tuhota. Jospa se olisi toteutunut. Luku, tilanne 1916-17 vuosien vaihteessa 5. Marraskuun 21. päivä 1916 vaipui keisari Franz Josef ikuiseen lepoon. Hän oli kaksoismonarkian kansojen koossapitäjä. Tosin hän ei ollut kyennyt luomaan niiden elämää uudeksi. Hänen valitsemansa neuvonantajat eivät olleet siihen kyllin vahvoja. Hän oli uskollinen liiton ystävä, vaikkakaan hän ei voinut unohtaa vuotta 1866, jolloin Preussi ja Itävalta taistelivat Saksan yliherruudesta. Huhtikuun alussa 1916 vietettiin kounussa kenraalisotamarsalkka von Hindenburgin 50-vuotista virkariemujuhlaa. Minä pidin lyhyen puheen ja lausuin tällöin asiaan laajemmin puuttumatta, että kenraalisotamarsalkka oli ensimmäisenä palvelusvuotenaan ottanut osaa 1866 vuoden sotaretkeen. Tuskin olivat sanani ilmestyneet jossakin painettuina kun sain valtiokansleri von Bethmannilta kirjeen, jossa sanottiin, että puheeni oli tehnyt viinissä ikävän vaikutuksen syystä, että olin maininnut vuoden 1866 sotaretken. Hän pyysi, että estäisin puheen julkaisemisen. Sitä ei voinut enää tehdä. Minua viinin hovin käsitys hämmästytti yhtä paljon kuin Berliinin kirjekin. Vuoden 1866 sotaretki oli vaikuttanut syvästi keisari Franz Josefiin. Sen johdosta hän menetti luottamuksensa armeijaansa, eikä hän enää koskaan koko sydämellään omistautunut sille, vaikkakin hän sen hyväksi työskenteli ja piti suuriarvoisina yhtenäisen armeijan vanhoja traditioita. Hänen kuolemansa tuotti meille korvaamattoman tappion. Murhattu kruulunperiä arkiherttua Franz Ferdinand ei ollut toimen ja tarmon mies, vaikka häntä usein sellaisena pidettiin. Hän oli itse asiassa luonteeltaan horjuva sekä päättäväisyyttä vailla eikä hän suinkaan ollut Saksan ystävä. Meidän keisarillinen majesteettimme näki paljon vaivaa koettaessaan saada hänessä ja hänen puolisossaan vireille saksalaisystävällisen mielen. Hänen kuolemansa oli traagillinen ja hänen murhansa seuraukset olivat kohtalokkaat. Neljän sotavuoden kuluttua ne saivat aikaan Itävaltaan nähden sen, mitä venäläiset, teon alkuunpanijat, tarkoittivatkin. Tosin Venäjä itsekin siinä tuhoutui. Murhatussa vallanperiässä ei myöskään olisi ollut miestä vanhan keisarin kuoltua tarttumaan kaksoismonarkian peräsimeen hajoittavat voimat olivat sodan aikana liiaksi vahvistuneet. Sekavuus taloudellisessa elämässä oli päässyt valtaan. Monin paikoin oli kansan ja sotajoukon henki huonontunut. Väsymys sotaan lisääntyi ja rauhankaipuu yhä kasvoi. Olisi tarvittu aivan erikoista miestä, joka olisi herättänyt kaksoismon arkiassa halua ja luonut keisarilliskuninkaalliseen armeijaan uutta elämää. Minä näin keisari Kaarlen arkiherttuana ensi kerran joulukuulla 1914. Hän teki kovin nuorukaismaisen vaikutuksen. Marraskuun alussa 1916 tapasin hänet uudelleen. Hän oli kehittynyt ja käynyt miehekkäämmäksi. Hän puheli selvästi sotilaallisista kysymyksistä. Mutta hänen uuden korkean asemansa taakka oli käyvä hänelle liian raskaaksi. Levottomuus valtasi hänen olemuksensa. Hän ponnisteli paljon ja antoi myöten paljon sekä monessa asiassa. Hän tunsi kaksoismonarkian sisäpoliittiset vaikeudet, hän ajatteli Habsburgien suvun alaista liittoa Itävallan kansojen kesken, mutta hän ei kuitenkaan voinut taivuttaa Unkaria vähemmän itsekääseen politiikkaan eikä saanut sitä peruuttamaan elintarvesulkua Itävaltaan. Luonteenomaista hänen toiminnalleen oli tsekkiläisjohtajien armahdus, vaikka nämä julkisesti olivat työskennelleet monarkiaa vastaan. Näin hän ilmaisi olevansa huolissaan tsekkiläisliikkeen johdosta ja paljasti hallituksen sekä monarkian koko heikkouden. Siitä oli vain seurauksena, että hajoittavat kansalliset pyrkimykset saivat uutta virikettä ja että saksalaisissa, jotka pysyivät uskollisina vanhalle keisarisuvulle, epäluulo kasvoi. Myöskin armeija tunsi itsensä loukatuksi ja erikoisesti sen saksalaiset upseerit sekä sotilaat, jotka vanhalla urhoudella taistelivat keisarihuoneen ja kaksoismonarkian puolesta. Hyvin monet heidän saksalaisista veljistään olivat sen vuoksi tappotantereella kaatuneet, että tsekkiläiset olivat menneet vihollisen puolelle. Keisari ei ollut mikään luja liittolaisuuden kannattaja, mutta hän pysyi kuitenkin Saksan rinnalla. Hän harrasti rauhaa, mutta pyrkiessään sitä aikaansaamaan hän meni liian pitkälle kirjeissä, jotka hän kirjoitti langolleen, prinssi Sikstukselle. Itävalta-Unkarin armeijan ylimmän päällikön asemastaan keisari Kaarle oli erittäin arka. Hänen toivomuksensa mukaisesti muutettiin ja jonkun verran lievennettiin neliliiton korkeinta sodanjohtoa koskevia määräyksiä. Hän ei ollut sotilasluonne, mutta hän tahtoi kuitenkin tehdä parhaansa armeijan hyväksi. Keisarinnat Sita, jolla oli suuri vaikutusvalta puolisonsa, harrasti innokkaasti politiikkaa. Hän oli ikävä kyllä kokonaan meitä vastaan ja häntä johtivat papit, jotka eivät olleet meidän ystäviämme. Ulkoasiainministeriksi tuli Kreivi Sernin, viisas maailmanmies, sivistynyt ja rakastettava persoonallisuus, joka oli Wilhelmstrassen herroja paljon etevämpi. Muutoin kulki hän samoja latuja kuin Berliinissä oleva valtiokanslerikin. Hän pyrki rauhaan, mutta yhdessä Saksan kanssa. Hän oli uskollinen, se mainesana hänestä on säilyvä. Hän osoittautui siinä suhteessa lämpimäksi ja tavattoman taitavaksi kaksoismonarkian asiain valvojaksi. Rauhallisen varmasti hän suhtautui keisarilliseen herraansa. Siitä huolimatta hän mukautui keisarin tsekkiläisille Suomaan armahdusjulistukseen ja tämän epäselvään kansalliseen politiikkaan. Hän jäi virkaan, vaikka hän ei armahdusta kannattanutkaan ja vaikka hän näki, että se oli merkkinä kaksoismonarkian häviön alkamisesta ja vaikeutti rauhan tuloa sekä vahvisti ententen voiton toiveita. Minä persoonallisesti olin suuresti mieltynyt häneen ja keskustelin mielelläni hänen kanssaan. Mutta Wilhelmstrasselta liikkeelle lähteneitä kulkupuheita minun diktatuuristani hän, ikävä kyllä, liian herkkäuskoisesti toisti. Usein todistin hänelle, kuinka löyhä hänen otaksumansa oli. Hänen joulukuun 11.1918 tekemänsä valtiollinen tunnustus ei hämmästyttänyt minua, kun tunsin hänen käsityksensä sodasta. Kenraali von Arts tuli Itävalta-Unkarin armeijan yleisesikunnan päälliköksi kenraali von Konradin sijaan, joka sai sotajoukkojen päällikkyyden Tirolin rintamalla. Minun ja kenraali von Konradin väliset suhteet olivat käyneet yhä luottamuksellisemmiksi. Sen vuoksi herättikin hänen virasta luopumisensa minussa vilpitöntä persoonallista surua. Suhteeni kenraali von Artsiin oli kehittyvä vielä läheisemmäksi. Hän oli vakaumukseltaan Saksan valtakunnan ja armeijan ystävä. Kesäsotaretkellä 1915 hän oli ollut Itävalta-Unkarin toisen armeijaan kuuluvan kuudennen armeijaosaston päällikkönä ja suorittanut sen tehtävän mitä läheisimmässä yhteydessä saksalaisten joukkojen kanssa tavalla, joka herätti saksalaisissa arvonantoa häntä ja hänen miehistöään kohtaan. Ollessaan ensimmäisen armeijan ylipäällikkönä Siebenburgenissa hän sai armeijallaan aikaan kaiken, mitä siltä sen kokoonpanon vuoksi saattoi odottaa. Hän toimi hyvän yhteishengen säilymiseksi armeijassaan olevien saksalaisten ja itävalta-unkarilaisten joukkojen välillä, joiden kehityksestä hän piti vakavaa huolta. Henkisesti ei hän ehkä ollut niin joustava kuin kenraali von Konrad, mutta hän oli tervekäsityksinen sotilas, joka koki kohottaa itävalta-unkarin armeijaa ja hankkia sille omasta maasta kaiken, mitä se tarvitsi. Hän teki kaiken mahdollisen saavuttamatta kuitenkaan mitään ratkaisevaa. Hän kehittyi sitä pitemmälle, kuta kauemmin hän oli virassaan. Kenraali von Arts otti sotatoimiosastonsa päälliköksi kenraali von Valstettenin, kyvykkään ja kunnianhimoisen upseerin, joka ansaitsi päällikkönsä ja Itävalta-Unkarin armeijan luottamuksen. Hyvä yhteistyö Itävalta-Unkarin armeijan ylikomennon kanssa oli edelleen taattu.